lämpimästi tervetuloa viettämään jännittävää ja varmasti ikimuistoista yötä Jukolan viestin seuraan. Ja todellakin luonnonläheisissä tunnelmissa täällä ollaan. Kuten alkukuvista nähtiin, niin jo vuosia tämä maailman suurin suunnistustapahtuma on kerännyt yhteen perheet, suunnistuksen ystävät ja fanit viettämään yötä ja nauttimaan ja kilpailemaan. Tämä on nimittäin jo 75. Jukolan viesti, eli juhlavuotta tässä vietellään yön merkeissä. Me olemme tällä kertaa täällä Kauhavalla Lakeuksilla mukana 1649 joukkuetta ja kohta 11 500 suunnistajaa säntää tuonne metsään, mutta todella mielenkiintoinen ympäristö lentokentällä, vanhalla sellaisella ollaan. Täällä ollaan Kauhavan entisellä lentokenttäalueella. Vuonna 2012, silloin kun tämä lakkautettiin, niin täällä oli sinä vuonna 1622 matkustajaa. Nyt kun tuota kiitorataa katsoo taaksepäin, niin väitän, että ihmisiä aika paljon enemmän. No joka tapauksessa täällä Kauhavalla nähtiin aikoinaan paljon tämmöisiä Hawkien lentonäytöksiä, ja yksi sellainen nähtiin itse asiassa tuossa pari tuntia sitten. 4 Hawkia lensi tuolla ja teki hienoja silmukoita, ja yleisö oli aivan tohkeissaan täällä. Meininki oli ihan kuin Top Gun elokuvasta. No joka tapauksessa nyt enää katseet ei ole tuolla yläilmoissa. Mä oon aika lailla kyllä kartoissa ja kompassissa, kun kisa lähtee ihan hetken kuluttua. Käytiin täällä entisellä lentokenttäalueella. Venlojen aikaa vielä tuuli puhalteli tosi kovasti täällä lentokentän kiitoradalla ja vettäkin sateli, mutta nyt on aivan upea ilta, tyyni sellainen tullut, ja tervetuloa studioon myös Yle Urheilun asiantuntija Antti Harju. Kiitos. Moneskos Jukola sinulla on menossa, ja vähän kaikenlaisia rooleja tainnut olla vuosien varrella? Tämä on noin 40. Jukola-viesti. Ensin oltiin tietysti pikkupoikana katsomassa ja sitten semmoinen 15 kertaa juoksemassa, ja sen jälkeen Kalevan Rastin valmentajana, kunnes nyt sitten ensimmäistä kertaa tässä hieman erilaisessa roolissa. Niin mietin, että onkohan 40 edes mahdollista, kun miehen ikää ajattelee, mutta ei juuri ja juuri. Nyt ollaan tosiaan Pohjanmaalla, Kauhavalla. Tällä alueella 1979 ja 2007 Simpsionvuorella suunnistettu. Minkälaiset puitteet Pohjanmaa tarjoaa Jukolan viestille? Pohjanmaa yleisesti on aina semmoista hyvin matalamuotoista suunnistamista, ja kilpaillaan paljon 2,5 metrin käyrävälin kartalla, niin kuin tänäänkin, ja se tarkoittaa sitä, että siellä on hyvin pieniä muotoja, kohoumia kuvattu kartalle, ja se saattaa tuottaa suunnistajille tiettyjä haasteita. Niin, kun on tämmöistä aakeeta ja laakeeta, niin kuin sanotaan, niin niitä nousumetrejä täällä on aika vähän, ja aika yhdestä matalimmista Jukolan viesteistä puhutaan, eli nousemista hirveästi ei tule. Kyllä, kokonaisnoususumma on todella pieni, ja se taitaa olla Jukolan historian pienin, mutta tietyt muut haasteet sitten kuitenkin hidastaa juoksijoita täällä, että välillä saattaa olla vähän peitteisempää maastoa tai jopa korkeaa aluskasvillisuutta, suopursua ja tällaista, niin se, että noususumma on pieni, niin se ei kuitenkaan tarkoita, että täällä ihan pikajuoksua vedettäisiin joka paikassa. Niin, naiset varsinkin kommentoikin, että suopurso on välillä kainaloihin asti, ja esimerkiksi keskivauhdissa jäädään Jämi Jukolasta, eli ihan niin nopeaa ei todella päästä. Se on juuri näin, ja Jämillähän oli verrattain nopeitakin alueita, kangasmaastoa, ja täällä sellaista ei aivan ole, vaikka nopeita pätkiäkin tässä maastossa on. Ehkä jonkunnäköinen haaste suunnistajille tänään ja ensi yönä tulee olemaan se, että välillä siellä mennään todella kovaa ja sitten välillä taas todella hiljaa ja tarkkoja rastipisteitä, niin se on aika monipuolinen sekoitus maastotyyppejä, mitä heillä on edessä. Eli se rytmitys, paljon puhuttu rytmitys on tärkeää. Se on juuri näin, että tässä jo uskon, että heti ensimmäisellä osuudella se pelin henki tulee aika selväksi. Toinen asiantuntijamme Fredrik Porttiin, hän on tuolla Niinan pakeilla, ja siellä vähän ennakoidaan, miten suomalaiset tänään saattaisivat pärjäillä. Kyllä, täällä me olemme jo, ja takana niin yleisö kuin suunnistajatkin alkavat jo ryhmittyä tuota hetken kuluttua lähestyvää hienoa, upeaa lähdön hetkeä, mutta suomalaisjoukkueiden mahdollisuuksista, Fredrik, tosiaan naisissa suomalaisjoukkueista paras oli Kalevan Rasti. Onko se Kalevan Rasti heiniä ehkä olla sitten paras suomalainen myös Jukolassa? Kyllä näin voisi hyvin olla. Kalevan Rastilla on kokonaisuutena tasavahva joukkue, riittävän vahva alku,
Hyviä väliosuuksia Graham Griswood ja Lauri Nenoinen ja erityisen vahva loppu sekä 6. osuus Miika Kirmula että 7. osuus Thomas Krivda. He ovat A-ryhmän miehiä molemmat ehdottomasti. Jos vertaa Helsingin suunnistajiin ja Tampereen Pyrintöön, kun aiemmin on ollut vahvoilla viime vuosien aikana, niin heillä nuoli valitettavasti pikkasen alaspäin, erityisesti HS:n osalta. Heillä asetettiin kovat tavoitteet vahvan alkukauden jälkeen, mutta nyt kun Matthew Perään, Olli Ojanaho, Tuomas Heikkilä jäivät pois, niin valitettavasti ei löydy enää yhtä tasokasta, etenkin loppua heillä. Ja Tampereen Pyrintökin on toki useampana vuotena ollut jo siellä kärkikauhinoissa mukana, mutta kun se voitto on puuttunut. Ja Stora Tunan vahvuushan on ollut muun muassa se erittäin vahva yösuunnistus. Kyllähän siihen on vähän pyrkineet tamperelaisetkin niin hakemaan vielä vähän lisävahvistusta itselleen. Kangasalan metsän keväinen tunnelma sähköistyy hetkeksi, kun Punakoneen suunnistajat säntäävät kohti rastilippua. Tampereen Pyrinnön miesten edustusjoukkue harjoittelee Jukolan yötä varten. Vaativilla yöosuuksilla voi tehdä kilpakumppaneihin merkittäviä eroja. Kyllä yösuunnistaessa niin pitää olla se suunnitelma paremmin selvillä ja olla tietoisempi siitä, minkä kohteiden kautta aikoo sen rastivälin toteuttaa ja sen lipun sit löytää. Että siinä pitää olla proaktiivisempi kuin päivällä, että Suomessa pystyy päivällä vähän hutiloimaan ja ottaa sitten kiinni lähempänä rastia, mutta yösuunnistuksessa pitää olla enempi edessä se tekeminen. Kangasala tarjoaa Pyrinnön harjoituksiin tämänkertaisen Jukolan viestin tyyppimaastoa. Kauhavalla huippusuunnistajat pääsevät valoisan aikaan kohtalaisen helpoille reiteille, mutta yö tarjoaa oman jännitysmomenttinsa. Yöllä se pienipiirteisyys ja se, että siellä on tosi pieniä muotoja kuvattu kartalle, niin vaikeuttaa sitä tekemistä tosi paljon. Eli kyllä se niin kuin yöllä on jotenkin tosi paljon vaikeammasta kuin päivällä. Ruotsalainen Stora Tuna on voittanut Jukolan jo 4 kertaa perättäin. Svenskin suunnistajaveljekset ovat iso osa voittoa, mutta myös vakuuttavat yöosuudet ovat siivittäneet joukkueen kohti ykkössijaa. Pyrintö on lisännyt laadukkaita yöharjoituksia leireillä. Kotiseudulla niitä on pyritty tekemään parin viikon välein ympäri vuoden. Ruotsissa toki se, että siellä on Etelä-Ruotsissa ei ole niin paljon lunta talvella, niin pystyy läpi vuoden, niin talvella on tosi hyvä yösuunnistaa, kun voi 4 jälkeen lähteä mettään pimeeseen. Mutta kyllä siihen ehkä vähän pitäisi enemmän panostaa. Toukokuussa Tiiumiila, suurviestin voittanut Stora Tuna, on ennakkosuosikki myös Jukolassa. Pyrintö on valmis nousemaan kärkikamppailuun ja jopa voittajaksi. Edellisen kerran joukkue juhli ykkössiä vuonna 1963. Pyrintö, kuten myös muut suomalaiset, tosiaan hamuavat tuonne kärkikamppailuun. Mitä se vaatisi? No voisi sanoa, että se vaatii ensinnäkin suuremmilta voittajasuosikeilta pieniä virheitä, mutta myös heiltä tietysti venymistä siihen omaan parhaimpaansa. Et sitä tässä kysytään ja toivottavasti joku suomalaisseura siihen nyt pystyy. Mennään kuuntelemaan seuraavaksi, millaisissa tunnelmissa Jukolaan lähtee suurin suosikki Stora Tuna. Känner ni press på er att liksom måste vinna igen? Vi är ju absolut inte nöjda med en andra plats, men press inte. Nej, jag tror det var större förra året när det var 4:e raka och lite historiskt. Nu klart lite pressare. Men det är ju inte så där jättevanligt man tar dubbeln Tiiumiila och Jukola. Hur ser du på det? Ja, där har vi en parameter då för att bygga lite press, men nej, det är klart det skulle vara kul att vinna båda samma år, och vi är ju här för att vinna, men jag försöker intala mig att vi är här för att ha kul och försöka minska pressen lite, men pressen är ju bra, då skärper man sig. Varför är Stora Tuna bäst också i år? Jag tror att vi har det bästa laget på pappret. Vi har förmodligen bästa löparen på sista sträckan, om Emil är i form och får till det, och Viktor är bra på näst sista, så vi har starkt lag fram till slutet, så har vi bästa avslutningen. Ulle Kaaleredin mukaan joukkueella ei ole nyt todella sellaisia paineita kuin viime vuonna, kun haettiin historiallista voittoa. Voittaa he toki haluavat tuota tuplaa, eli Tiiumiilan seuraksi Jukolan voittoa. Ja valtion loppu, Svenskin veljekset Emil ja Viktor muodostavat kivikovan kaksikon loppuun. Ja nyt me menemmekin jo sitten kohti lähtöä, koska siihen ei ole enää kuin vajaa muutama minuutti aikaa.
ja tällä lähtöpaikalla kilpailijat saavat juuri hetken päästä karttansa. Joku voi olla vielä vähän mietteliäs, että onko unohtanut jotain kompassinsa vessaan tai emit-korttinsa. Ville Ruokomaa, mitä sä oot unohtanut tällä kertaa? Toivottavasti en mitään. Sitä, mitä ei ole mukana, niin tässä vaiheessa niin sitä ei enää tarvita. Mitä tarvitset? Kovaa kuntoa ja hereillä olevat aivot. Sillä pääsee pitkälle. Ole hyvä. Kiitos. Erinomaista lauantai-iltaa ja tervetuloa seuraamaan 75. Jukolan viestiä. Kesäilta on tällä hetkellä kauneimmillaan täällä Kauhavan lentokentän maisemissa. Aurinko laskee hiljalleen tuonne puiden taakse ja se saa tämän kesäyön tunnelman kyllä kohoamaan aivan uusiin korkeuksiin. Miesten lähes 1650 joukkuetta on ryhmittynyt tuonne lähtöalueelle. Yhteensä suunnistajia yli 11 500, 19 eri maasta joukkueita tänään mukana. Voittoa puolustaa siis Tuura Tuuna, joka voitti jo keväällä tuon Tiiumilla viestin. Tänään aikaisemmin Vellojen viestissä seuran naiset ottivat voiton. Tänään on siis mahdollista kokea se tupla ja oikeastaan vielä tupla, eli sekä Tiiumilan että Jukolan voitot samana vuonna menisivät samoille seuroille. Mutta haastajat ovat varmasti eri mieltä ja tuo lähes 90 kilometrin mittainen reitti, joka sisältää siis ennätyksellisen vähän nousumetrejä, se tarjoaa kyllä tänään monenlaisia haasteita ja mahdollisuuksia myöskin äsken ennakoissa mainituille joukkueille. Toki me pidämme selostamossa suomalaissuosikkeja pinnalla, toivomme heidän menestystään, mutta kyllä pelottavan kovia ovat nämä ruotsalaisjoukkueet. Stora Tuna, Linné, IFK Göteborg viime vuoden katastrofin jälkeen sekä UK Ravinen. Ja hetken kuluttua jälleen Napue perinnetykki saattelee tämän upean suunnistajajoukon matkaan. Yleisö on kerääntynyt tuonne lähtöalueen reunoille sekä tähän loppusuoran katsomoihin ja vasten tuota aurinkoa hetken kuluttua lähdetään ja kyllä jos laulun sanoissa Kiitotien päässä jäädään ihmettä katselemaan, niin tänään sitä ihmettä todella riittää. Ja siitä sytytyslanka tulee ja hetken kuluttua lähtölaukaus. 75. Jukolan viesti. Ja näin tärähtää myöskin selostamon lattia, kun tämä suunnistajien joukko sytyttää otsalamput ja lähtee liikkeelle. Me nautimme tästä näystä tänään täällä Kauhavalla. Lakia Jukola on käynnissä. Aloitusosuuden suunnistajat rynnistävät kohti tuota K-pistettä ja keskellä tuota auraa johdattaa MS Parman Eero Heinonen sekä Turun metsänkävijöiden Janik Mihias, kovia juoksijoita. Ja nyt sitten haetaan Antti Harju asetelmia tuonne kohti K-pistettä. Tässä on tärkeää, että pystyy avaamaan kovaa, ettei jää tuohon sumppuun, mikä yleensä muodostuu noin parin sadan juoksijan jälkeen. Lähtösuorat on väkisinkin jossain vaiheessa niin kapeita, että siinä ei enää ihan kauhean leveässä rintamassa voida mennä. Vellojen viestistä tuttua uraa lähdetään tuonne K-pistettä kohti. Ja jono venyy kyllä hyvin pitkäksi, kuten totuttua tässä lähtökiihdytyksessä. Aloitusosuus on mitaltaan tuo 13,6-13,7 kilometriä ja päivän sateet ja tummat pilvet ovat nyt väistyneet, joten ollaan ehkä hieman vielä keskimääräistä valoisammassa illassa tällä hetkellä. Oletusarvo on kuitenkin, että kun aurinko laskee noin 23.40, niin osuuden loppuvaiheessa tullaan juoksemaan myöskin hämärässä. Urheilijat sytyttävät nuo lampunsa melko lailla pian, jotta sitten kun tuonne metsään sukelletaan, niin tuo valoteho, joka on valtava, niin se sitten myöskin tasoittaa hieman tuota näkemistä. Joo, ja tässä on hyvä vähän niin kuin adaptoitua siihen otsalampuun, että se laitetaan päälle jo, vaikkei sitä välttämättä ihan vielä tarvitskaan. Että kuitenkin sitten kun se metsä tulee, niin siellä on jo vähän hämärää ja tässä on kuitenkin luettu jo karttaa sitten vähän siinä lampun valossa, niin se tuntuu luontevalta sitten kun se suunnistus oikein kunnolla pääsee alkamaan. Ja tästä voidaan jo päätellä, että kuten tyypillistä on viime vuosina ollut näissä Jukola ja Vellojen viesteissä, niin
tuo K-piste, eli lähtöpaikka, josta varsinainen suunnistus sitten alkaa, niin miehillä se onkin eri kohdassa kuin naisilla. Ja tässä tullaan tuota pellon reunaa nyt melkoisen pitkään ja siinä kärki tuntuu nostava vauhtia melko kovaksi ja hieman jopa eroa syntyy tuohon taakse. Muistan Kangasala Jukolasta, kun nuori norjalaissuunnistaja kiihdytti silloin K-pisteellä jo muilta karkuun. No tuo johto ei sitten pitänyt aivan loppuun saakka, mutta aika tyylikkäästi siellä mennään tällä hetkellä. Ja tuosta kuvasta on vielä vaikea päätellä, kuka siellä joukkoa vetää. Ehkä se sitten tuolla myöhemmin selviää, mutta pitkälle tänään tullaan tuota viitoitusta niin kuin varmasti joukkueet ovat ennakkokaavailuissaan laskeneet. Kyllä uskon, että tämä on ollut ennakoissa, että suurin piirtein tähän suuntaan lähdetään, mihin juoksijat nyt on suuntaamassa. Mutta mitä reittiä sinne, niin se on tietenkin ollut arvotus. Nyt se alkaa tässä sitten kaikille kuvien myötä paljastua. Uskon, että Turun metsänkävijöiden Yannick Michels varmastikin on juoksuvoimaisena kaverina tässä ihan kärkijoukoissa mukana. Myös Helsingin suunnistajien Otto Kaario näytti siinä ainakin alkukuvissa saavan aika hyvän lähtöaseman. Ja oikeastaan nuo kärkipäässä olleet aloittajat, joista tuossa nähtiin, niin kaikilla myöskin tuota ratajuoksutausta on niin Michelsillä kuin Kaariolla sekä Eero Heinosella, joka on ehkä enemmänkin erikoistunut tuonne sprintteihin, mutta monesti aloitusosuudelle laitetaan myöskin sitten juoksuvoimaisia kavereita sekä sellaisia suunnista, jotka pystyvät hyödyntämään sitten muita metsäspesialisteja. He eivät välttämättä kukaan ole. Ei, mutta tämmöisessä ryhmäsuunnistuksessa siitä tiettyjä hyötyjä tietysti on, että jos ei ihan kauheasti ala ahdistamaan esimerkiksi tällaisella aika pitkälläkin peltopätkällä, mitä tässä nyt juoksijat vetää. Tässä on 4,5 minuuttia nyt painettu käytännössä suoraan juoksua, että se tietyllä tapaa vähän helpottaa, jos ei tuntuisi vielä tässä kauhean pahalta. Ja kyllä todella pitkäksi tuo valojono venyy, kun tuota kuvaa katsoo siellä. Viimeiset suunnistajat ovat varmasti K-pisteelle tullessa jo minuutteja perässä. Kohta nähdään sitten, milloin tuolle lopullisesti tuolle K-pisteelle saavutaan. K-piste, josta siis alkaa tuo varsinainen suunnistusrata. Tämä viitoitus on toki myöskin karttaan merkitty, mutta onko tämä niin pitkä viitoitus, että tässä on jo järkevä katsoa reitinvalintoja pidemmällekin eteenpäin? Kyllä uskon, että sen lisäksi että tietysti käydään tuota alkua läpi, niin varmaan koko rataan luodaan jonkunnäköinen silmäys ja katsotaan, että missä siellä on ne haastavat alueet, onko jotakin pidempiä välejä, missä ehkä reitinvalintaa kysytään ja näin, niin niitä tuossa varmaan katsotaan ja ennen kaikkea valmistaudutaan siihen, että kun se suunnistus todella alkaa, niin kaikki fokus on siinä ensimmäisessä rastivälissä. Ratamestarina vellojen tapaa Roope Näsi. Tuota rata- ja karttaryhmää johtaa kokenut Juha Nivukoski ja ratavalvojana. Tämän vuoden Jukolassa on Jarkko Liuha, itsekin Jukolan ratamestarina toiminut sekä Jukolan voittaja. Eikä Antti Harju sinullakaan tuo Jukola-voitto aivan tuntematon käsite ole. Pitkäaikainen kommentaattori, asiantuntija Janne Salmi oli Jukola-voittaja. Sinulla niitä löytyy 2. Mikä on paras muistosi Jukolasta, jos ajatellaan näitä omia kilpaurasuorituksia? Tietenkin se on se ensimmäinen Jukolan viestivoitto vuonna 2004 Jämillä, niin kyllähän se on se mieleenpainuvia ja suurimpia tunteita herättävä Jukolan viesti. Vieläkö tunteet tulevat pintaan, kun noita muistelet? Tietyllä tapaa semmoinen hyvä fiilis. Ei niitä nyt joka päivä muistella. Kiikkustuolissa sitten ehkä enemmän kuin muistellaan pelkästään vanhoja, mutta aina kun siihen palataan ja asia esille otetaan, niin totta kai se tulee se tunne siinä ennen kaikkea siinä loppusuoralla, kun tiukan kirikamppailun päätteeksi voitettiin, niin se tulee mieleen. Ja näin ovat suunnistajat sitten päässeet tuonne ensimmäisen rastivälitehtävän pariin. Joukko hajautuu tuolla metsässä, eli tuolta pellon reunasta sitten alkaa tuo suunnistus. Ja kaiken kaikkiaan K-pisteelle on matkaa tuollainen reilu 1700 metriä. Se on monelle kuntoilijalle varmaan tänään melkoinen alkuverryttely. Ja todennäköisesti tuossakin kärkijoukossa on muutamia sellaisia, joilla mittari on tässä vaiheessa käynyt jo liian punaisella ja se voi näkyä sitten myöhemmin.
Päivällä näimme, että naiset eivät pysyneet tuossa aikataulussa, jonka ratamestari oli laskenut. Miesten vauhti on vielä pari piirua kovempi. Mikä on nyt ensi tuntuma, kun mietit tuota Venlojen viestiä päivällä, miten miesten kellotus tulee pitämään? Uskon, että jo tämän naisten viestin perusteella niin aivan niin kovaa vauhtia täällä ei juosta, mitä on ennakoitu. Tullaan jäämään jonkun verran aikataulusta, mutta kuinka paljon, niin sitä ei oikein pysty ihan täysin verrata, niin kuin nähdään tässä, niin miehet suuntasi jo vähän. Näkö on kyllä tuo valokiiltomatto, joka tuonne metsään lähtee aina vähän erilaisesta maastosta. Jatketaan vielä hetki täältä studiosta kisan ennakointia ja tuota maaston arviointia. Nostetaan esiin yksi suomalaisjoukkue, joka on halunnut tuonne kärkikamppailuun jo pitkään mukaan. Se on Helsingin Suunnistajat. Viime vuonna joukkue ylsi jo 3. Toukokuun puoliväli 2024. Jukolan viestiin on aikaa 5 viikkoa ja Helsingin Suunnistajat on kerääntynyt Nuuksioon miettimään viimeisiä kuvioita Kauhavalle. Me ei olla enää se joukkue, joka on silleen niin kuin kiinnostavasti, lupaavasti 7. tai nuoret jätkät veti hienosti 5. ja tulevaisuus on hyvä. Et kyllä me ollaan nyt niin kuin siinä ajassa, meitä katsotaan, että me ollaan se joukko, jolta odotetaan oikeasti menestystä. Mun mielestä on tärkeää, että meillä on nyt 5 viikkoa ennen kisaa mahdollisuus miettiä sitä, että miten me saadaan varmistettua se, että me ollaan sekä taidollisesti valmistautua tätä kisaa, me ollaan valmiita siihen maastoon, mikä on tulossa, mutta sitten myös fyysisesti. Teillä oli tuossa tiukka palaveri, että mitäs kaikkia juonia keksitään, että Jukolasta vaikkapa se ihan voittokin tulisi, niin mitäs kaikkea siellä juonittiin? Ihan harjoituksellisia asioita. Haetaan sellaista ihan kilpailuomasta asetelmaa, että ei lähdetä niinku höntsäilemään tai vetää vasurilla, vaan niinku siellä ollaan sit tosissaan ja tehdään asiat niin hyvin kuin kilpailussakin. Joensuun Jukolasta on ehtinyt kulua siis 7 vuotta. Silloin vielä keski-iältään noin parikymppisestä joukkueesta puuttui kokemusta päätöksentekotilanteissa. Nyt sekin on muuttunut. Fakta on, että vuosia tulee, kokemusta tulee kaikille juoksijoille, niin tietynlaista semmoista kypsyyttä suunnistajina ja varsinkin viestisuunnistajina. Ja se mun mielestä siihen ei oikein ole niin muuta avua kuin se, että tulee niitä kovia viestipaikkoja. Joukkueen runko on edelleen pysynyt pitkälti samana ja kuluneiden vuosien aikana joukkueen jäsenistä on kasvanut jo arvokisamitalisteja. MM-pronssimitalisti Olli Ojanahon loukkaantuminen on toki erittäin iso kolaus voittotaistelua ajatellen. Niin, näinhän se on. Olli Ojanaho poissa Helsingin suunnistajien joukkueesta, kuten myös Ranskan maajoukkuesuunnistaja Mathieu Perrin, joten Henrik Tala, kyllä tuo meidän viime tapaamisen jälkeen teidän paletti meni aika lailla uusiksi, joten millä ajatuksella joukkue on nyt kasattu? Joo, siinä kävi tosiaan niin, että seuraavana päivänä, kun me oltiin se insertti tehty, niin tunnin välein tuli ensin Ollilta tietoa, että se reisivamma onkin pahempi kuin oltiin uskottu, ja sitten Matthewilta tuli tieto, että hänellä on murtuma jalassa ja meni suunnitelmat aika lailla uusiksi, mutta ei ihan kokonaan. Että kyllä me aika nopeasti päädyttiin siihen, että meillä on edelleen hyvä joukkue ja me lähdetään taistelemaan ja menestymään tähän viestiin. Niin, minkälaiset odotukset teillä sitten tosiaan voisi olla tämänvuotisesta viestistä ilman Perrin ja Ojanahoa? Kyllä mä uskon, että jos numeroista puhutaan, niin varmasti 10-sakkiin me haetaan sijoitusta ihan ehdottomasti ja mielellään sinne vähän paremmillekin sijoille jopa. Että meillä on kuitenkin se ajatus, että tehdään samalla tavalla kuin on koko kausi tehty, että pyritään suunnistaa aktiivisesti, olemaan mukana siellä, missä tapahtuu ja sitten mahdollisesti jopa panna asioita tapahtumaan. Hyvä. Jäädään katsoa, miten tässä suunnitelmassa käy. Kiitos, Henrik. Kiitos. No niin, täällä ollaan. Ja kaveri hukassa vai? Joo, kyllä. Olen ilmeisesti positiivisesti yllättynyt, että meni näin hyvin, että kaverikin ei kerkeä vaihtoa. No niin, mikä oli numero? 368 joukko oli? Alahärmän kisa.
Eli jos siellä teltoilla ollaan hereillä, niin tulkaa nopeasti tänne vaihtoon. Ripi. Menikö niin hyvin, että sä oot niinku etuajassa vai? No, ei se nyt ihan nappiin mennyt, mutta ihan ok. Ei suurempia hakuja. Oliko vaikeeta? Oli toki vaikeeta, joo. Pohjanmaalla ei ole tämmöisiä mäkiä. Aika tasasta siellä päin, että kyllä se vaikea on. Tai haastavaa. Niin kuka nyt on seuraava viestinviejä? Nasi Roope. No Roope. No huudetaan yhdessä tässä Roopeen sitten. Roope! Eikä kuulu. Ei kuulu, eikä näy. Roope! No sinne jäätiin huutelee Roope. Toivottavasti Roope nyt sinne tulee. Pikaa. No Roopehan löytyi tänne studioon. Roope Näsi, tervetuloa ratamestarina, mutta kerro nyt, missä lymyilit tuolla 2017 Joensuun Jukolassa? No vähän on aina, tai meidän joukkueella on sillä periaatteella, että hylkäyksiä ei oteta, niin mä huomasin, että multa oli se EMIT-tarkistusliuska puuttu, niin mä lähdin sitten hakemaan sitä sieltä tuolta infoteltalta, ja just siinä aikana tietysti toi Arto sitten tuli sinne niin pääsitte sinne huutelemaan. No niin, se oli hauska tarina se, mutta nyt tosiaan ratamestarina täällä Kauhavan Lakia Jukolassa. Minkälainen haaste tämä tehtävä on ollut? No on ollut mukava haaste, mutta pitkä projekti. Tätä täällä on tehty tosiaan varmaan jo noihinkin aikoihin. Tuosta oli 7 vuotta aikaa, niin suunnilleen sieltä nurkilta asti on niin tätä mietitty ja lähdetty ensinnäkin hakemaan tätä kisaa ja saatu kisa jossain vaiheessa ja sitten tosiaan päästy täsmällisesti suunnittelemaan, kun saatiin kartta valmiiksi ja rastipisteet niin kuin lyötyä lukkoon. Että pitkä prosessi, mutta mukava. Mennään katsomaan, nyt tuolla tullaan jo kovaa vauhtia ensimmäiselle rastille, niin piipahdetaan siellä välillä. Siinä ollaan sitten maastossa hyvin vauhdikkaan oloista on tuo kuva tuolta ensimmäisten rastivälien maastosta. Täällä ollaan letkassa hieman peremmällä siinä paikallista pohjalaista väriä rastikurikan aloittaja. Ja kyllä siinä tarkasti katsotaan ja hieman joukko on hajaantunut. Näkyvyyttähän täällä riittää ja jos vain jaloissa voimaa on, niin myöskin vauhtia pystyy pitämään. Kyllä tuossa oli todella hyvä näkyväisyys ja niin kuin nähtiin, niin lampulle ei suurempaa tarvetta vielä ollut tiheämmissä paikoissa. Ehkä alkaa jo vähän ilta pimenemään. Tässä varmastikin kohta nähdään tuolta vastarinteestä, kun valot lähestyvät. Siinä myöskin nuo tämän vuoden Jukola-viestin osuuspituudet. Ensimmäinen osuus siis 13,5 kilometriä. Toinen tuo pitkä yö 15 kilometriä, sitten jälleen 13 kilometriä. Melko paljon juostaan 3 ensimmäisen osuuden aikana kilometrejä ja varmasti ratkaisuja tullaan näkemään. 4. ja 5. osuus sitten 9,5 kilometriä. 6. jälleen 13 ja kuriosuus tämän vuoden viestin pisin osuus lähes 16 kilometriä ja ratamestari on laskenut, että maalissa oltaisiin sitten huomisaamuna noin 20:07 ja keskivauhti tosiaan arvioitu tuonne 5 minuutin ja 8 sekunnin luokkaa. Se on kyllä todella kova ja hieman tässä itse mietiskelen sitä, että näinköhän tuossa tullaan aivan pysymään. Ensimmäinen väliaikarasti on 3,9 kilometrin kohdalla, se on rantarasti ja kaukaa näemme nyt kun ensimmäiset valot lähestyvät tuota vastarinnettä ja sitten suunnistajat kaartavat kohti tuota varsinaista väliaikarastia ja kyllä siellä hieman haku on päällä tällä hetkellä ainakin muutamilla. Joo, niin kuin nähdään, niin vähän eri suunnista juoksijat tässä tulee ja ei ihan yhtenäinen lamppujono ole. Aika hyvin on itse asiassa hajautunut tämä porukka, kun pikkuhiljaa kaartavat tuohon alas kohti Lammenrantaa. Siitä sitten tuonne uimakopille, joka on tuo varsinainen rastipiste ja sieltä saadaan sitten tuo ensimmäinen väliaika noin 18 minuuttia. Ratamestari Roope Näsi arvioi, että ensimmäiset suunnistajat tähän ehtisivät ja tuosta ei paljon jäädä. Sieltä tullaan kuvasta hieman vasemmalta tuon sillan yli, joka tuolla kajastelee taustalla. Se on rakennettu sinne tätä tapahtumaa varten ja jälleen tällainen talkootyön
taidon näyte ja hetken kuluttua sitten nähdään, kuka tämän ensimmäisen väliaikarastin kuittaa nimiinsä. Rantarastilla ollaan 3,9 kilometriin. Olisiko siellä jopa keltaista ja valkoista? Onko MS Parman vai onko Lynxin värit? Kohta tuo nähdään. Ja kyllä se on Lynx. Nuori Florian Fritzén. Nuoret ovat tehneet kovaa esimarssia Vellojen Viestissä ja sama jatkuu. NTNUI toisena, sitten Sevedales, UK Kolmoden, KV, UK Linee, Navi, Göteborg, MS Parma, Paimion Rasti, Stora Tuna vain 10 sekuntia kärjestä. Pieniä numeroita heti tuossa alussa ja sitten alkaa tuo lista rullata. Poimitaan sieltä suomalaisjoukkueita. Lahden suunnistajat sijalla 29. Sitten myöskin siinä Göteborgin kakkosjoukkue, Christian Stad, Järla, Stora Tuna 2, Turun suunnistajat siellä 38. Valkeakosken Haka, siellä 45. Akseli Pesu, nuori aloittaja myöskin siellä. Halde SK 2 siinä kävi siellä 47 ja vauhdikkaasti tullaan. 70 joukkuetta käynyt 54 sekunnin sisällä, Edinburgh University 70. Ja kyllä kiirettä pitää siinä hiidenkierteen kakkosjoukkue Hannes Nikkinen, juuri Tampereen Pyrintö. Anton Kuukka käy siinä, ero kärkeen 1.05. Rasti Jussit siellä 77, aloittajana siellä Mikko Patana. UK Ravinen ennakkosuosikkijoukkueista minuutti 13 kärkeen, siellä 84, Quentin Roturière. Ja aivan tuollainen yhtenäinen on tuo virta, kun juoksijoita tai suunnistajia tuolta tulee. Nyt 100 joukkuetta käynyt, aikaero 1,5 minuuttia. Kyllä tässä aika kova tahti Antti Harju tällä hetkellä on kärkimiehillä, eli vauhtia pidetään. Kyllä. En ole huomannut, että Kalevan rasti olisi leimannut tällä rastilla. Aika iso ero, 1.39 nyt käy Kalevan rasti siinä. Että ei mikään optimialoitus Samuel Heinoselta siinä. On takkuillut alkuvaiheessa suoritus. Kalevan rastilla siis hieman takkuinen alku, mutta tuolta sitten on aikaa nousta. Me kävimme Antti Harjun kanssa tuossa toissapäivänä tuolla maastossa vähän tekemässä havaintoja ja käydäänpä vilkaisemassa, miltä tuolla Jukolan puolella näytti maaston osalta. Nyt on hienoa. Tää on sitä Pohjanmaan parasta kalliomaastoa. Aika tasasta, vaativaa. Mitäs nostoja tähän? No tää on kyllä, niin kuin sanoit, niin todella hienon näköistä tällaista kallion päällystä. Ja tätä Jukolan Viestissä on kyllä odotettavissa aika paljon. Että päällyställä hyvin matalaa muotoa, ei sieltä oikein erotu mitään semmoisia hallitsevia kohteita, mutta totta kai täällä pikku nousu ja pikku laskuja tulee, kun näille kukkuloille aina noustaan. Että hyvin vaihtelevaa suunnistusta varmasti Jukolan Viestissä. Tekeekö tämä tasainen maasto nyt tästä jotenkin erityisen vaikea? Vauhtihan pidetään varmasti ihan älyttömästi tämmöisellä pohjalla. Uskon, että erityisesti yöosuuksilla voi tulla tiettyjä haasteita siitä, että kaikki näyttää niin samanlaiselta näillä päällystöillä, että päivällä ehkä kaukaa pystyy havainnoimaan vähän paremmin asioita, mutta yöllä kun mennään se lampu valokeilassa, niin se ei ole niin helppo. Paras henkilö tietenkin kommentoimaan näitä on Roope Näsi, ratamestari. Tuossa nähtiin sitä hyvää juoksuvauhtia Avokalliolla, missä sitä voi pitää. Tasaista ajateltaisiin helposti, maallikko ajattelee, että se on helppoa, kun Pohjanmaalla ollaan, mutta millä ratamestari saa sen vaikeuden ja höynäytettyä noita kilpailijoita tuolla maastossa? No se on just se, mitä toi Harju Anttikin siinä sanoi, että kaikki näyttää vähän niin kuin samanlaiselta, että on sellaista pientä möykkyä ja jos on sellaista selvää ehkä mäkeä, niin sellaista on maasto, niin sitten sellaisiin paikkoihin sitä ratamestari yrittää niin kuin viedä niitä rasteja, että siellä voisi tulla niin sanottuja samaistumisvirheitä, eli luullaan, että tuossa on joku toinen paikka, mutta oikeasti ollaankin jossain muualla. Se rytmitys, siitä on puhuttu paljon, eli paljon vaihtelee tuo juoksuvauhti ja se maasto. Ootko sitä noissa radoissa ottanut huomioon? No kyllä, siellä on tosiaan niin kuin erilaisia vaihteita, eli se rytmiä täytyy osata suunnistajia nyt vaihtaa. Että jossain pääsee tosi lujaa ja sitten on hitaampia pätkiä. Mennäänpä vilkaisemaan sitten vähän millaista maastoa on sellainen, missä täällä todellakaan ei pääse kovin lujaa vauhtia.
Oho. No niin. Se oli vähän ikävämpää. Se on. Tää on nyt sitten se, mikä syö voimia. Ja sitten tuossa takana ihan älytön tiheikkö. Kompassilla vai? No kompassilla ja katse kaukana eessä. Yrittää etsiä sieltä yläviistosta jotakin kohteita. Esimerkiksi tuossa näkyy tuo männikkö, että siinä on kuvioraja, niin sen pystyy kyllä täällä pusikossa juostessakin näkemään, kun katsoo vaan ylös, että siellä ne korkeat männyt on. Että tällä tavalla niin kuin hyvin paljon pitää katsetta käyttää tämmöisessä alueessa, missä niin kuin sä et näe juurikaan siinä vaakatasossa, mutta katso vähän ylöspäin. Mutta raskas on pohja, suopursu, reiteästi, helposti ja näkyvyyttäkin. Tätäkin aluetta varmaan Jukolan-viestissä tulee olemaan ja siellä pitää olla tarkka. Ja täällä on muuten hyttysiä kärpäsiä. Helppo se on tommosilla jaloilla juosta. Meikä aina 15 senttiä lyhyet. Niin mulla reiteä ja sulla kaulaa aika pahimmalla. Viime hetki. Pakko tarkentaa, että Timo on siis ihan kunnossa tuolla selostamossa edelleen, vaikka vähän tuolla kompuroikin. Suopursu, se on ollut semmoinen päivän sana ja se, että vihreitä alueita kannattaa välttää, tuo on todella hidaskulkuista maastoa. Näinhän se on tosiaan, että Pohjanmaalla ei tosiaan hirveästi ole niitä korkeuseroja, että niistä ei tule sitä fyysisyyttä, mutta sitten nuo suopursut ja tuo maastopohja saattaa jossain kohtaa niin kuin hidastaa aika paljonkin. Mikä tänään ratkaisee tuolla maastossa? No virheetön suoritus ja tietysti kova vauhtina on ehkä aika itsestäänselviä vastauksia, mutta ja se, että tällainen koko ajan tarkkana, suunnistusajatus koko ajan tosi tarkkana mielessä. Kiitos Roope Näsi tässä vaiheessa ja jatketaan kisan jännittämistä. Kunnossa ollaan, ei toki enää siinä kunnossa, mitä joskus aikanaan on oltu. Siitä Antin kanssa vitsailtiin tuossa pari päivää sitten ja kyllä meillä juuri se ero oli, että Antti on Jukolan voittaja ja minä vaan Jukolan kolmonen. Se näkyi vielä. Sitten vähän tuosta alusta kertausta, Kalevan Rasti ja KV. Tässä nähdään tämä Kalevan Rasti hieman ihmeellinen virhe. Samuel Heinonen mielestäni kyllä kävi tuossa rastipisteessä, mutta ilmeisesti ei ottanut sitten leimaa siitä ja joutuu palaamaan takaisin tuon mäen. Ja tästä syystä se ero oli tosiaan melkein 1.40 tuossa väliaikarastilla. Todella turhauttava virhe. Ja se varmaan vähän painaa mielessäkin tällä hetkellä. Ja tuossa kun nähtiin, niin Heinonen joutui tulemaan niin sanotusti vastapalloon ja se näkyi tuossa GPS-viivassakin tuollaisena mutkitteluna. Eli jonkunlainen blackout ilmeisesti kävi. Hän teki varmistuksen ja palasi takaisin. Maastossa mennään kohti seuraavaa väliaikarastia. Sinne on toki vielä matkaa tässä. Halden SK Timo Tantanini numero 15 siinä vei viestiä. Ja Raja-Karjalan suunnistajat myöskin tuolta Kaakon kulmalta vauhdikasta menoa. Tässä ollaan sitten kuusikkomaastossa, eli tämä oikeastaan nyt juuri sitä, mistä Roope Näsikin puhui. Eli tuo maastotyyppi vaihtelee melko paljon ja kun tuolla maastossa käytiin, niin kyllä tehtiin havainto, että hyvin nopeasti vaihtuu maastotyyppi ja se vaatii suunnistajalta kyllä sitä adaptoitumista aina kulloinkin käsillä olevaan tehtävään. Ja niin kuin tässä nähdään, niin ihan pimeätä alkaa olemaan ainakin täällä kuusikossa, kun mennään vähän alempana. Ehkä mäkien päällystöllä vielä avoimempaa kun on, niin siellä näkee paremmin, mutta ihan synkkää oli tuossa. Ja nähdään, että vähän eri uria tullaan, liekö hajontaa tai reitin valintaa, mutta ihan yhdessä tässä ei nämä letkat mene. Ensimmäisellä väliaikarastilla suunnistajien jono se on katkeamaton ja tuossa näette 625 joukkuetta on käynyt. 9 minuuttia on kärjen käynnistä ja siinä sitten yksi suunnistaja tempaisee vähän erikoiseen suuntaan tuosta rastilta. Toivottavasti siellä kartta on oikein päin. Poimitaan sieltä Pekan Ponit muun muassa. Siellä 639. Märempi rasti 644 sijoitus tässä vaiheessa. Ja sitten on kilpailun kärki maastossa. Ja oliko siinä UK Linneen värit, ei ollut ykkösjoukkue, koska ei ollut tuota numeroliiviä, mutta siinä ainakin numero 5 KV, Tim Robertson vie viestiä.
Siinä Florian Fritzee Lynxistä, joka johti tuolla väliaikarastilla, tosiaan nuorten sarjalainen vasta. Sitten on Paimio Rasti siinä, Lari Takanen, hänen edellään numerolla 10, Pankris Hanstadin Nikolas Kastner ja NTNUI, kuten naisissakin, niin vahvasti mukana. Ja tämä on sitten sitä suopursuvaidetta, mutta ei tuossa nyt Antti Harju kyllä näillä suunnisteilla paljon pursu haittaa. Ei vaikuta haittaavan, että ihan sulassa sovussa suurin piirtein samassa letkassa mennään ja ihan vauhdikkaastikin. Että tässähän on aika hyvä pohja ja melko rauhallisen näköisesti tämä letka tässä etenee, vaikka vauhti on todellisuudessa ihan kova. Ja siellä vilahteli myöskin Göteborgin paita tuolla vasemmalla. Göteborgillahan on viime vuodelta takana tuo hylkäys, silloin tuo niin sanottu vessa-episodi, kun Kasper Fosser unohti emittiinsä tuonne vaihtoalueen vessaan ja sen jälkeen tehtiin vähän huonoja ratkaisuja ja tuloksena oli hylkääminen. Ja nyt varmasti myös Göteborg on nälkäinen joukkue aivan ehdottomasti. Siinä toinen göteborgilaisjoukkue, Göteborg Majorna parhaillaan kuvissa numero 28 Martin Alberger. Koska Marja mennään. Siinä Valkeakosken Haka vilkaisee kompassia. Akseli Pesu, myöskin hiihtäjänä tunnettu nuori mies. Valkeakosken Haka on tässä alkuosuudella yllätysvalmis joukko. Ja mitä sitten tapahtuu? Tässä nähdään Södertelin aika isokin virhe. Lähestyy väärällä suunnalla. Ei ole ihan haminoillakaan, kun käy koukkaamassa tuota rastia. Aika nopeasti sai kyllä kiinni, mutta kyllä siinä aikaa meni hukkaan ja Söderteli ei tässä letkassa nyt ole. Siinä KV Tim Robertson tuolla letkojen keskellä. Poimitaan sieltä myöskin Lahden suunnisteen paita ja siitä sulassa sovussa nämä suunnistajat menevät eteenpäin. Tänään täällä Kauhavalla tehdään suunnistushistoriaa Lakia Jukolan muodossa, mutta on Kauhavalla tehty urheiluhistoriaa aikaisemmin. Tasaan 62 vuotta sitten täällä Kauhavalla tehtiin suomalaista yleisurheiluhistoriaa. 4,000–5,000 ihmistä oli kerääntynyt tänne seuraamaan, kun Pentti Nikula hyppäsi miesten seiväshypyssä uuden maailman ennätyksen. No nykyään tämä alue näyttää vähän erilaiselta. Ja siinä se näkyy Nikulan maailmanennätyskorkeus, mikä täällä Kauhavalla tehtiin, eli 4,94. Itse asiassa myöhemmin Nikulasta tuli ensimmäinen, joka ylitti sen aikaisen seiväshypyn haamurajan 5 metriä. Itse asiassa nykyistä maailmanennätyskorkeutta 6,24 ei olisi pystynyt Nikulan aikoihin edes hyppäämään, koska nämä riman kantimet ei kantanut silloin noihin korkeuksiin asti. Ehkä se on ihan hyväkin asia, koska aikoinaan tämä oli sahan purua, tämä patja, ja jos sieltä 6 metristä oltaisiin tuonne mätkähdetty, niin siinä olisi kyllä ollut selkä kovilla. Suomalaisten mestaruustavoitteet keskittyivät Nikulaan. Maailmanennätysmies ei toiveita pettänytkään. Hänen tuloksensa 4,80 oli uusi kisaennätys. On se ollut kyllä kovaa hommaa sillä. Mukavia pätkiä tuolta Joelin toimittamana historiaa yleisurheilun puolelta. Ja täällä mennään jälleen maastossa. MS Parman Eero Heinonen siinä traktoriuraa kulkee tuolla. Valitsee itselleen vähän juostavampaa pohjaa. Ja heti kun on tällaista avoimempaa metsää, niin tuota valoa vielä riittää. Mutta toki se, että kun lamput ovat päällä, niin se pimentää tuota maastoa ja ympäristöä kyllä suunnistajille. Joo, ja tässä kun ryhmässä mennään ja vähän valot vielä valaisee, niin siinä on kyllä huomattavan paljon enemmän tehoa vielä kuin että jos yksin olisi tuolla liikenteessä. Että tuolla on kyllä nykylamput on ihan valtavan tehokkaita. Kehitys on kehittynyt paljon ja siinä nähdään, että ihan sulassa sovussa tullaan ilmeisesti kaikille samalle rastille, koska noita leimasipukkejakin oli tuossa niin paljon. Faruk Tiisville tanskalaisjoukkue ja siinä edellä sitten norjalaisjoukkue Tyrving ja jälleen tuota jo Venloistakin vähän tuttua maalaismaisemaa mennään hiekkatietä ja heti siinä laittaa tanskalaisjoukkueen viestiviejä kyllä lisää vauhtia ja näillä pätkillä kelataan todennäköisesti sitten sellaista reilua 3 minuutin kilometrin vauhtia ja sitten pitää kyllä metsään hypätessä olla ajatuskirkkaana.
tässä on juuri kyse siitä rytmityksestä, mistä tämän maaston suhteen on paljon puhuttu ennakkoon, että välillä mennään todella kovaa ja vähän tämmöisiä siirtymiä eri maastonosien välillä ja sitten taas ihan täyttä suunnistustyötä sen jälkeen, kun tuo helpompi pätkä loppuu. Sitten vähän tuolta taaempaa myöskin maastokuvaa. Jokseenkin harvaa on tuossa kohtaa tuo letka, eli kyllä siellä pikkuhiljaa takajoukoissakin eroja alkaa syntyä, jos virkaistaan vielä tuonne ensimmäisen väliaikarastille, niin 1180 joukkuetta on käynyt siellä. Maineikas Jukola voittajakin IK Örnen, 15 minuuttia kärjestä. Ja melko paljon myöskin naisviestinviejien nimiä vilahtelee tuossa listalla, mitä pidemmälle tuo lista etenee. Ja jos kärki täällä menee jo kohta lähestyen 7 kilometrin väliaikarastia, niin häntä päällä sitten vielä matkaa riittää tuonne ensimmäiselle väliaikarastillekin. Siinä Punkalaitumen kunto poimittiin siitä myös Markus Salo viestin viejänä ja tuollaisia pieniä porukoita ja kyllä tuota uraa sitten alkaa muodostua jo melko varhaisessa vaiheessa. Toki juoksijamäärä on sellainen, että se helposti sinne syntyy. Norjalaisjoukkueesta NTNUI Mats Eidsmo siinä vilahti myöskin kuvissa. NTNUI voitti vuosi sitten Tiumilan. Heidän joukkueensa ehkä on vähän heikentynyt. Porvoosta on puolustettavana tuo 8. sija. Uskotko NTNUI mahdollisuuksia tänään? Kyllä heillä on tasaisen kova joukkue ja siellä on kova ankkuri Erik Langedal Breivik. Uskon, että 10 joukkoon ilman muuta NTNUI tulee tänään sijoittumaan, mutta kuinka korkealle, niin se kyllä nähdään varmaan tässä yöosuuksien aikana ja uskon muutenkin, että tapahtumia tässä tulee riittämään paljonkin niin kauan kuin yö on pimeimmillään ja sitten ehkä päivänvalossa se on kuitenkin aina tietyllä tapaa helpompaa se suunnistus ja näiden huippumiesten välillä ne erot ei kovin suuria aina ole. 7 kilometriä kärki saapuu aivan tuota pikaa ja nyt ollaan hyvin tuossa Roope Näsin aikataulussa. 36 minuuttia oli jo arvio, joten aika nappiin osuu ja kenen johdolla. Onko siellä Paimion Rasti ja Lari Takanen ja Paimion Rastin kakkosjoukkue vielä. Sitten Pan Kristianstad, IFK Göteborg 2, UK Ravinen 2, Turun Metsänkävijät Vihien Syvin mukana siellä 5. UK Orion, Paimion Rastin ykkösjoukkue, Paimion molemmat joukkueet 7 joukossa Navi. Kalevan Rastin 2, Markus Räsänen, Lahden suunnistajat. Lynx siellä 13, nyt Florian Fritzen, UK Linné 14, KB 15, Stura Tuuna 16, vain 10 sekuntia kärjen takana. Sitten Turun suunnistajat, Helsingin suunnistajien kakkosjoukkue sieltä poimitaan, Valkeakosken Haka suomalaisjoukkueesta. Myöskin Helsingin suunnistajan ykkösen Otto Kaario siinä siellä 35. Erittäin tiivis on tuo litka. Ikalisten nouseva voima Juho Ylinen vain puoli minuuttia kärjestä. IFK Muura, Tampereen Pyrinnön 2. Sitten siinä näkyivät metsänkävijöiden värit, metsänkävijät 2. Rasti Jussitkin siinä vilahtaa siellä 61. Mikko Patana vie siellä viestiä, kokenut suunnistaja. Ja sitten 64. joukkueen jälkeen, joka on UK Tiisaren pieni tauko. 65. IF Hagen ykkösjoukkue. Siinä Markus Kaasson pyrkii tuon letkan perään ja tämä on ehkä hieman yllättävää. Ja tästä joukosta puuttuu nyt Tampereen Pyrintö Kalevan Rasti. Kyllä, Kalevan Rastin erohan oli se 1.39 edellisellä väliaikarastilla ja siinä taitaa Samuel Heinonen leimata. 1.29 nyt, eli ihan hyvä tämä sektori ollut tässä, mutta Tampereen Pyrintö ei vielä ole tällä rastilla leimannut. Petra Olli ja Nippu huippupainijoita on kokeilemassa suunnistustaitoja Jukolan viestissä täällä Kauhaan metsissä ja painipartio nimeä kantava joukkue. Se ei ainakaan häviä muille sisukkuudessa ja itseluottamuksessa, mutta rastien löytyminen se ehkä huolettaa hieman amatöörisuunnistajia. Siis etelä on nyt tuolla suunnassa. On. Kyllä. On. No niin, sinne. Muuta kuin etelään kohti. Painipartio saattaa olla hukassa metsässä, mutta ei matolla.
Maailmanmestari Petra Olli kokosi yhteen porukan entisiä huippupainijoita höystettynä muutamalla vahvistuksella ja päätti haastaa ryhmän lähes kotiseudulla järjestettävään Jukolan viestiin. Porukkaahan siellä mettässä piisaa, niin ei ainakaan sellaista vähän, jos kyynärpäätaktiikalla joutuu menemään, niin kyllä mä ainakin siellä pystyssä pysytään. Mutta totta kai vaatii kestävyyttä, vaatii keskittymistä ihan oikeasti. Sitten myös sitä sisukasta puristusta maaliin asti. Montako sitten rastia siellä nyt about voi olla? 20-30. 25 pitää etsiä. Niin. Mielellään löytää. Niin. Ei oo. On! Painipartio on päättänyt, että periksi ei anneta, vaikka rastit olisivat piilossa. He uskovat, että suunnistuksessa pärjää samoilla ominaisuuksilla kuin matolla, kovalla kunnolla ja itseluottamuksella. Ootko treenannut nyt Jukolaa varten? Oon mä kaksilla iltarasteilla käynyt pummailemassa. Painin parissa aika mennyt, mutta se on aikamoista suunnistamista välillä matolta poiskin. Ja hyvillä mieli. Rastiväli. Tää oli rastilta rastille, toi Tiitot sanoi. Entäs emit? Leimasin laite tai se, mikä pitää käyttää siellä rastilla, että saadaan merkintä, että on löydetty. No sit se teidän suosikki itkumuuri. Itkumuuri on sitten sellainen, jos ei vaikka painipartio löydä rastia, ja sitten siellä hartiavoimin selitetään järjestäjille, että kävimme kyllä siellä rastilla. Entiset huippu-urheilijat eivät osaa lähteä kisaan ilman tavoitetta. Kauhavalla on halu päästä maaliin ja saada aika. Ennen kaikkea painipartio haluaa kuitenkin nauttia ainutkertaisesta kokemuksesta. Niin kuin mä oon kuullut, niin kyllä siellä kukkaa ei sinne mettään ole ikinä jäänyt ja siellä autetaan myös toinen toista, jos vähän on suunta hukassa. Nyt se otetaan sitten ja kokemuksena se on varmasti hieno. Odotan sitä, että pääsen irti. Minkälaisella tsempillä asenteella lähdette? Se ei voi olla tulos tai ulos, kun me halutaan se tulos. Oma painijalla tee mitään typerää. Se on hyvä, onnea matkaa. Ja painipartiolla pyyhkii hyvin ensimmäisellä väliaikarastilla Tiina Ylinen siellä 1230, noin 15 minuuttia kärkeen. Hyvä ja vahva alku. Tässä ollaan tuolla 7 kilometrin rastilla. 200 joukkuetta on nyt juuri ohittanut tuon ja poimitaan tuolta hieman ennakkosuosikkeja. Uko Ravinen siellä 73, Quentin Roturière 1.41 kärjen takana samassa letkassa Tampereen Pyrintö numero 4 eli Anton Kuukka. Sitten jos katsotaan vielä tuonne vähän eteenpäin, niin sieltä voidaan sitten poimia suomalaisjoukkueesta muun muassa Kouvolan suunnistajat siellä 92, Tuomas Outinen 204 kärkeä. Tuomas Outinen on alkukauden viestiliigoissa tehnyt hyviä avauksia. Nyt eroa tuo reilu 2 minuuttia. Onko tässä vaiheessa, Antti, mitään yllättävää nyt, kun seurataan tätä letkan etenemistä tuolla 7 kilometrin kohdalla? Aika kasassahan tuossa kärjessä on pysytty, että niin kuin jo tuolla ensimmäisellä väliaikarastilla todettiin, niin Kalevan rasti ja Tampereen Pyrintö on hieman jäljessä kuin myös Uko Ravinen, mutta muuten. Ja siinä Navin avaaja tekee aika isoakin virhettä. Kaikki näyttää varmasti aika samalta siinä vaiheessa, kun tippuu kartalta ja tuosta Kukkulalta hän ilmeisesti sai sitten kiinni ja ottaa rasti, mutta kyllä tuossa aikaa meni aika paljon hukkaan. Topias Aholalta kyllä melko paha virhe tuohon kohtaan. Navi, joka sitten vastaa vuoden päästä Jukolan järjestelystä Mikkelissä ja Topias Ahola silloin varmastikin tuossa ratamestariryhmässä mukana, mutta nyt kiire tulee kyllä tuolla aloitusosuudella tuon virheen jälkeen. Nostetaan tuolta toiselta väliaikarastilta mielenkiintoinen joukkue. 1346 Femman Kuni All Stars. Ja kysymyksenä Antti Harju, kuka on aloitusosuudella tuossa joukkueessa? Nyt heitit kyllä aika pahan. Femman Kuni All Stars, Mats Haldin, takavuosien maajoukkueen suunnistaja, Jukolan voittaja. Ja kyllä Matsillakin kyyti on vielä ihan kohdillaan. 3.27 ainoastaan kärjen perässä siinä Tampereen Pyrinnön kolmosjoukkueen ja muun muassa Jämsän retkiveikkojen ykkösjoukkueen edellä. Eli tämä Femman Kuni All Stars koostuu tuon mustasaarelais
seudun vanhoista suunnistajista ja siellä sitten myöhemminkin näitä tuon alueen legendoja nähdään viestiä viemässä. Nyt ollaan erittäin hienolla alueella, eli näitä pieniä soita, kumpareita jatkuvasti ja tuota valoa kun vielä riittää, niin suunnistus on helpompaa, mutta tämä on varmasti sitä seutua sitten, jossa pimeään tullen alkaa tapahtumaan. Tämä on nyt alkusoittoa. Näin se on uskottava. Siinä nähtiin, kun Tampereen Pyrintö kävi rastilla ja sitten Kalevan rasti heti kohta perään, eli heidän välillään osat oli vaihtunut. He on tämä porukka, siinä muuten Morten Boström, kyllä, sprinttisuunnistuksen maailmanmestari. Tämä porukka on tällä hetkellä nyt noin parisen minuuttia varmastikin. Ja siinä myöskin jäljessä. Nyt Topias Ahola Navi, eli jonka virheen näimme, niin tuossa Ahola nyt sitten mukana porukassa, mutta on pudonnut tuosta aivan terävimmästä kärjestä, nimittäin Ahola oli huomattavasti ylempänä ensimmäisellä väliaikarastillahan. Hän oli aivan kärkiporukoissa ja tuolla toisellakin sijalla 8-7 sekuntia vain johtavan takana, eli kyllä tuossa aika sitten rajusti pudotaan. Siinä numero 13. Ja siinä hetken aikaisemmin kävi numero 12 UK Ravinen, Quentin Raturier, eli tässä nämä ennakkoon kovat joukkueet, Pyrintö, KR, Ravinen ja Södertälje Nykvar on pikkusen takamatkalla edelleen, mutta pitänyt suurin piirtein sen eron samana kärkeen, mikä siinä syntyi oikeastaan siinä ensimmäisen väliaikarastin paikkaan. Tässä on tiivistä ryhmää nyt ja sijoitukset ovat tällä porukalla siellä jossakin noin 70 luokkaa. Sadan tuolla puolen ehkä tuossa 336 hiisirastin värit ja sieltä saadaan suunnistajia nyt tiuhaa tahtia tuolla 7 kilometrin kohdalla Häjyrastilla. On käynyt juuri Sotkamon Jymy Veeti Viippola, hänkin näitä nuoria suunnistajia. Kaiken kaikkiaan jo 350 suunnistajaa tuolla kakkosväliajalla käynyt ja seuraava väliaikarasti sitten tulee tuolta myöhemmin. Tässä nähdään hienosti tätä maaston tyyppiä, eli välillä on vähän tämmöisiä loivia nousuja tai laskuja, mutta pääasiassa kuitenkin hyvin vähän nuo muodot tuolta nousee esille ja hyvin paljon mennään kompassisuunnalla ja haetaan niitä hyviä juostavia paikkoja. Tuolla on vähän suopursua ja muuta aluskasvillisuutta sillä tapaa, että kallioiden välissä se maasto ei ole ihan niin nopea. Mahtavaa kuvaa saamme tuolta peltoaukeelta, kun hiljalleen tuo auringon viimeisetkin säteet alkavat painua tuonne taivaanrannan taa. Lämpötila laskee pikkuhiljaa sinne yösuunnistuksen tutuille lukemille lähtiessä. Oltiin vielä tuolla 13 asteen luokkaa, mutta kun tästä yö etenee, niin lämpötila varmasti menee tuonne noin 5 asteeseen ja aivan sitten tuolla maan pinnassa, kun höyry nousee, niin saattaa olla kylmempääkin. Seuraava väliaikarasti ensimmäisellä osuudella 8,7 kilometrin kohdalla. Rasti on nimeltään Maja. Ja tänne arvioitu saapumisaika oli 46 minuuttia lähtöhetkestä ja niin kuin nyt huomataan, niin minuutin verran ollaan tässä kohtaa jo vähintäänkin jääty. Kovin kaukaa eivät otsalamput tuolta näy ennen kuin tähän saavutaan. Nyt vilkahtelee puiden välistä. Kuka on tuo suunnistaja, joka sieltä hetken kuluttua tiensä tälle pienelle jyrkänteelle löytää. Tämäkään rasti, vaikka se on väliaikarasti, se ei ole mikään helppo nakki. Se on aika synkässä paikassa ja lähestyminen tapahtuu tuolta aika peitteisen alueen läpi. Joten aika varovasti tässä täytyy suunnistajien tätä rastia lähestyä, että pysyy varmasti oikealla tasolla ja tulee suoraan siihen, eikä mene ylhäältä tai alhaalta ohitse. Kuten aikaisemmin mainitsit, nykyotsalamput ovat niin tehokkaita, että tuo valohan kajastelee tällaisessa metsässä jo satojen metrien päästä parhaimmillaan ja kyllä sieltä aika suoraan tulee ja numero 27 hän se on IFK Göteborg, perässä on Järla ja siinä sitten Göteborgin kakkosjoukkue. Tämä on jotenkin tuttua laulua aikaisemmiltakin vuosilta. Sitten Metsänkävijät ja Mihiäis hyvin mukana edelleen. Paimion Rasti, Kakkonen ja Takanen.
Sitten UK Tiissaren, Tyrvingin kakkosjoukkue, UK Denzel, The Last Dance, liettualaisjoukkue, Pan Christian Stad, UK Kores, Tuura Tuuna, UK Linne, sitten suomalaisjoukkue MS Parma 14, Eero Heinonen, Nydalens, Chils, Norska, Uumeo, Paimiorastin 1 nyt 20, sitten kolmosjoukkue Tumelta sekä Kalevan Rastilta, MS Parma 2, IF Prahe, Ikalisten nouseva voimaksi, siellä 30, nyt 40 sekuntia kärjestä, Juho Ylinen vie viestiä, Halden SK 35, Nynx nyt 39. Ja Tampereen Pyrinnön kakkosjoukkue jatkaa hyvää tahtia, siinä Helsingin suunnistajat, siellä 43, nyt 47 joukkuetta minuutin sisällä ja letka poikki. Siihen se meni poikki. Edellisen kerran se meni poikki noin 65 joukkueen jälkeen ja nyt siitä on vähän harventunut porukkaa pois. Ja kuvassa nähtiin silloin aikaisemmin tuo muun muassa Navin ja Topias Aholan virhe. Ja veikkaan, että hän ei ollut ainoa, joka tuossa teki virheen. Tuo on vaativa alue, josta pienen karttapalan näimme ikään kuin maistiaisena silloin, kun Ahola tuo virheensä teki. Ja tässä on nyt sellainen tilanne, että täältä seuraavaksi saapuvat suunnistajat eivät välttämättä tosiaan oikein tuota tilannetta tiedä, koska maasto edellä on varsin hiljainen. Numero 28 on Göteborg Majorna. Sitten KV, myös Robertson on pudonnut tuosta kärkiletkasta, nyt 1.51 ero kärkeen. Rones UK ruotsalaisjoukkue, sitten Nyköpings. Pieniä numeroita Tyrving, 2 minuuttia kärjestä, Valkeakosken Haka, nyt 55. Sitten Anton Kuukka, Tampereen Pyrintö. Perässään Navin Ahola, eli nämä suomalaisjoukkueet. Ja Morten Boström Lidingön viestiviejänä hyvin mukana. IFK Muura, Växjö, UK Ravinen 2, Söderteri, jonka virheen näimme tuossa alkuvaiheessa. Opsal, täksi kaudeksi vahvistunut norjalaisjoukkue, sitten UK Ravinen, siellä 71. Eli tässä on nyt tämmöinen selkeä kakkosletka, jossa ovat mukana myöskin osa näistä ennakkosuosikeista. Siinä Kalevan Rasti, nyt siellä 78, eli jälleen hieman asetelma Heinosella tuolla letkassa kauempana. Siinähän on vähän valahtanut tuonne letkan perukoille, oli siinä Pyrinnön tuntumassa, kun edellisen kerran TV-kuvissa heitä nähtiin. Ja Kalevan Rasti ei nyt mikään ihan suunniteltu alku varmaan. Tuosta on vähän hankala Samuel Heinosen enää kuroa eroa kärkeen kiinni, kun siellä menee kuitenkin kovat joukkueet. Ja sama tietysti trendi vähän Pyrinnölläkin, että ihan sellaista niin kuin kohtuullista aloitusta Anton Kuukka tekee, mutta auttamatta kuitenkin 2 minuuttia jäljessä tässä 8,7 kilometrin kohdalla. Ja tästä on kuitenkin vielä 5 kilometriä vaihtoon. Se yleensä tuppaa olemaan niin, että sitten loppua kohti ne erot alkaa taas kasvaa. Poimin tuolta ensimmäiseltä väliajan rastilta joukkueen, joka leimaa siellä 1615. Se on jahtiboudit. Jahtiboudit ovat henkilöitä, jotka ovat suunnistaneet 50 Jukolan viestiä. Eli jos sinulla, Antti, tuossa haastattelussa totesit Riikalle, että 40 viesti ei vielä juostuna edes, niin kyllä hattua nostetaan näille henkilöille. Pentti Hiirijoki siellä vie viestiä tässä jahtiboutien joukkueessa. Tässä nähdään, että aika yhtenäistä on sitten tämä letka sen jälkeen, kun se ensimmäinen 50 joukkuetta meni ja pienen tauon jälkeen, kun alkoi miestä tulemaan, niin nyt se on sitten katkeamatonta tämä porukka tässä vaiheessa. Ja tästä letkasta aika moni tuli tuolta yläkautta. Siinä muun muassa juuri tuo Femman Kuni All Stars ja Mats Haldin nyt edelleen hyvällä sijoituksella siinä HK Trian viime vuoden Jukolan järjestäjä siellä 131. Alex Still vie viestiä. Sitten lähestymme pitkää väliä. Nyt Marja Piirto. Ollaan. Eli pitkää väliä ja katsotaanpa hieman mitä sieltä löytyy reitinvalintoja. Tässä on reitinvalintaa nyt tarjolla oikeastaan ihan kunnolla, että tässä näyttää siltä, että nämä joukkueet lähtee hakemaan tuon kielletyn alueen vasemmalta puolelta, mutta sitten voi valita täältä tämmöisen hyvin polkuvoittoisen reitin vasemmalta ja täältä sitten takakautta rastille. Toinen vaihtoehto on erota
tuossa ja tulla oikean kautta. Tässä on vaan hankaluutena se, että rastia lähestyminen on hyvin haastava tältä oikealta reitiltä. Että epäilen, että suurin osa joukkueista kyllä valitsee tuon vasemman, melko varman reitin valinnan ja sieltä on aika helppo tulla rastille. Onko tuo kielletyn alueen oikealta puolta kiertäminen, onko se edes realistinen vaihtoehto? Se ei ole niin hyvä. Tässä pitää aika kauan mennä kuitenkin tämmöistä vähän huonompikulkuisempaa maastoa ja sitten sen jälkeen joko leikata sitten tänne vasemmalle valinnalle tai tästä juomapaikan kohdalta jatkaa sitten tuonne oikealle valinnalle. Mutta niin kuin nähdään, niin kyllä nämä joukkueet, suurin osa heti tästä alusta lähti tuonne kiertämään kiellettyä alueelta vasemmalta ja me nähdään sitten vähän myöhemmin, että mikä on tämä rastivälin loppuosan valinta. Itse sanon, että kyllä tuo letkan paine, eli se, että mitä edessä olevat kaverit tekevät, se vaikuttaa tässä vaiheessa viestiä kyllä todennäköisesti melko runsaasti tuohon omaankin reitin valintaan. Suunnistajathan eivät tiedä sitä, onko tuo pitkän välin pääterasti, onko se hajontarasti vai onko se kaikilla sama. Jos tuossa olisi hajontarasti ja hieman eri kohdilla, niin silloin tuo reitin valinta voisi sitten eri rasteille olla myöskin erilainen, mutta nyt kaikki tähyävät tuonne rastille 19 samalle pisteelle. Joo, uskon kyllä, että tässä suurin piirtein kaikki tässä ryhmässä, mikä on yhdessä, niin tulee toteuttamaan tätä rastiväliä suurimmalta osin samalla tapaa. Sopii hyvin. Ilta etenee mukavasti täällä studiossa ja kohta muistellaan vähän voitokkaita hetkiä, mutta ihan ensiksi Simo Martomaa on täällä studiossa ja ensin pienet juhlallisuudet, koska vielä ehditään juhlia tämän vuorokauden puolella, koska mies täytti tänään komeat 50 vuotta. Pieni hetki. Kaadetaan täältä vähän ruohojuomaa, alkoholitonta, koska vielä on matka metsään. Ja ei lauleta, mutta täällä tulee 50-vuotis kakku sankarille ja kohta voidaan sitä sitten maistella ja skoolataan tässä vielä. Mutta Simo Martomaa, kolmannelle osuudelle käy myös matka sitten tuonne Lakeuksille metsään. Minkälaisen miettein lähdet 50-vuotispäivän kunniaksi metsään? No joo, totta kai aina on mukava lähteä juoksemaan Jukolaan, mutta vähän toi matka hirvittää, että se on niin pitkä nyt jo se osuus, niin katsotaan miten käy. Eiköhän se hyvin mene. Mutta eihän se ikä kuitenkaan vielä ole, joka painaa. No ei tietenkään, että se on varmaan joku muu, mikä vähän askelta on hidastanut. Kerro kuitenkin nyt vielä, miten tänään on juhlistettu. Oletko ehtinyt juhlistaa muuta kuin suunnistuksen merkeissä syntymäpäivää? No tuossa vähän majoituksessa ensin aamulla oli pienet juhlallisuudet ja sitten tuolla seurateltalla niin vähän ehkä enemmän. No se on hieno juttu se. Muistellaan sitten vuotta 2007, kun edellisen kerran oltiin täällä suunnistamassa lähialueella Lapualla, Simpsionvuorella ja siellä sitten Kalevan rasti, jossa sinä juoksi voittoon ja ratkaisu oikeastaan tapahtui tuossa 6. osuudella. Sieltä sinä tuot viestin Terry Shorshulle ja hänen oli sitten helppo maailman parhaana sen hetken suunnistajana tuoda joukkueen voittoon. Kerro vähän tuosta ratkaisuosuudesta. No tosiaan niin, meillähän se alku ei nyt ihan hirveän hyvin mennyt, että taidettiin olla ensimmäisellä osuudella jo melkein 9 minuuttia parhaimmillaan jäljessä. Mutta sitten niin meillä oli aika hyvä ja kokenut joukkue, oltiin oikeastaan samalla joukkueella voitettu 2 kertaa aikaisemmin ja sieltä sitten jauhettiin tasaisella työllä ja mä muistelisin, että mä pääsin 3. noin 3-4 minuuttia kärjen jälkeen maastoon ja suunnistus lähti sujumaan hyvin ja sitten se Simpsion länsirinne oli todella vaativa. Ja siellä sitten nämä edellä lähteneet joukkueet teki aika isoja virheitä ja mä sitten näin nämä joukkueet siellä ja pääsin ohi ja pääsin sitten tosiaan niin
antamaan viestin kärjessä Thierrylle, joka kyllä ehdottomasti oli sillä hetkellä maailman paras suunnistaja. Ja muistelisin, että ero taaksepäin oli noin minuutti. Ja siitä silloin muistaakseni kysyttiin siinä puomille, että mikä tilanne on. Ja tiesin kyllä itse, että tämä on ihan selvä peli, että Thierry oli niin valtavan hyvä silloin, että hän ei ollut tavoitettavissa, mutta ehkä vastasi jotain vähän diplomaattisempaa siihen väliin. Että kyllä se sitten siihen ratkesi, että saatiin Thierry ekana mettään. Kalevan Rasti ottanut monta 6 Jukolan voittoa ja edellisestä kuitenkin on sitten sitä aikaa jo vierähtänyt. Miten nyt näet joukkueen mahdollisuudet tällä hetkellä? No ei ehkä ihan siinä ykköskorissa tosiaan olla. Että siellä on nyt hyvät ruotsalaiset joukkueet ja Stora Tuna on valtavan kova joukkue. Heillä on rutiini ja he tietää, miten kisa voitetaan. Ja sitten ennen kaikkea niin kuin Emil Svenski on nyt pelotteena siellä viimeisellä osuudella. Että vähän ehkä vaatii niiltä ykkössuosikeilta virheitä, että pystyttäisiin ihan voitosta kamppailemaan. Mutta niin, kyllä mä sanoisin, että jos 5 osuutta ollaan niin kuin siinä kärjen tuntumassa, niin sitten kyllä on kaikki mahdollisuudet jopa voittoon. Miten ylipäätään näet, että suomalaisjoukkueet pääsisivät tuonne kärkikamppailuun, että se ruotsalaisten ylivoima saataisiin murrettua? No totta kai pitää olla 7 hyvää yksilöä, että vaikka kyseessä on niin kuin viestikilpailu ja joukkue juoksee siellä, niin viime kädessä sitten kuitenkin ratkeaa aina niihin yksilöihin, että urheilu on vähän aaltoliikettä. Tällä hetkellä se aalto on nyt siellä Ruotsin puolella. Ehkä 10-15 vuotta sitten norjalaiset joukkueet hallitsi ja toki Kalevan Rastilla oli sinne omat hetkensä, mutta niin voi olla, että tuolla on nyt sitten nousussa ehkä kenties Suomesta seuraavaksi ne huippujoukkueet. Ja se on tietysti sitten pitkälti myös niin kuin yksilöistä kiinni, että kun saadaan semmoinen absoluuttinen ehdoton huippu johonkin seuraan, niin sitten se nostaa sitä tasoa. Ja näinhän meillä esimerkiksi silloin Thierryn aikana niin kävi. Hyvä. Kiitos Simo oikein paljon. Nyt skoolataan. Onnea syntymäpäiväsankarille 50V ja onnea metsään. Ja kohta ruvetaan me syömään vielä kakkua, niin jaksaa sitten juosta. Selostamosta myöskin lämpimät onnittelut Simo Martomaalle ja kyllähän se on aivan höpö puheita, että tuo 3. osuus liian pitkä olisi Simolle kyllä edelleen omassa ikäluokassaan Suomen kärkisuunnistajia, kisailee tuolla 50-sissä ja nöyryyttää varsinkin taidollisesti. Itsellä on jäänyt kyllä mieleen se hetki, kun 2004 Jukolassa Simo luki tuota Jukolan viestin sanomaa voiton jälkeen. Se tunne, se kertoi siitä, mikä merkitys Jukolan viestillä on suomalaisen suunnistajalle. Ja nyt nähdään sitten se, mitä en uskonut, mutta näin kävi. Göteborg on ottanut oman reitinvalinnan. Mehän ei tiedetä, että onko Göteborgin mukana mahdollisesti muita joukkueita, mutta mun mielestä todella mielenkiintoista tämä, että irtosi siitä kuitenkin pääporukasta ja kohta me sitten nähdään, me esiteltiin tuossa näitä reitinvalintoja, niin kohta me nähdään sitten ihan niin kuin livenä se, että mikä niistä todellisuudessa oli se nopein. Tuo Göteborgin rastinotto, se on vaikea tuolta taimikon reunasta. Nyt hän ottaa tuohon rinteen reunaa ja tuossa on tuommoinen pieni uloke, josta saa sen tarkan suunnan. Onko sen jälkeen syytä mennä kompassilla vai nojataanko tuonne keltaiseen, joka on tuollaista taimikkoaluetta? Mikä on taktiikka? Tuo keltainen, sehän ei ole täysin avointa, koska se on tuommoista muutaman vuoden vanhaa hakkuun jälkeen kasvanutta taimikkoa, eli se raja, sitä ei ole piirretty tuohon kuviorajana, eli se ei ole täysin selvä siellä maastossa, mutta kyllä sen tietysti pystyy aistimaan. Nyt Göteborg menee kyllä aika tarkalla kompassisuunnalla, uskoisin tällä hetkellä, ja tavoittelee kyllä ihan suoraa rastinottoa ottamatta kiinni mihinkään vasemmalle. No harmaat avokalliot, ne erottuvat tuolla taimikossa, ne ovat jäkäläpeitteisiä ja ne loistavat tuolta puiden väleistä aika hyviä nuo pienet pistekumparin muodot ja kenties tuo vastaan tuleva jyrkänne tuossa on myös sellainen. Helsingin suunnistajat on tässä kohtaa kyllä samalla reitillä, mutta aika kaukana ja katsopas mitä tekee Tyrving. Lähti tuolla aukolla tuosta letkasta eroon. Itse ajattelin, että lähteekö toteuttamaan loppuosaa suoraan, mutta mitä vielä tekee tiukan 90 käännöksen ja tuo on kyllä jo pienimuotoinen virhe. Se oli virhe ja tässä on näyttänyt siltä, että tuo vaaleavihreä, mitä Göteborg on juossut pitkän matkan, niin se on itse asiassa aika nopeata, että hän tulee kohtuullisen pitkällä GPS-hännällä ja saa varmaankin kiinni nyt tätä rastia edeltävästä kumpareesta, missä tuo jyrkänne on jossain
koska nyt näyttää siltä, että jää tuohon ympyrän reunalle vähän roikkumaan, mutta aavistuksen verran nopeampi vaikuttaa olevan tämä oikeanpuoleinen reitinvalinta. Tämä on ehkä hieman yllättävää. Hännän pituus siinä vain 20 sekuntia. Näimme tuossa Simon haastattelun jälkeen pätkän matkaa tuolta pellon keskeltä kuvaa. Siinä meni juuri Tampereen Pyrintö ja mielestäni siinä oli myöskin Lidingö Morten Boström. Ja nyt Göteborg on tuolla 19 rastin tuntumassa ja emme voi olla aivan varmoja siitä, että onkohan käynyt rastilla. En usko, että on käynyt. Seuraatte siis Jukolan viestiä, Lakia Jukolaa, Kauhavalla miesten tai Jukolan viestin kilpailun ensimmäinen osuus ja 11,4 kilometrin kohtaan tullaan ja nyt tullaan Kivi-nimiselle televisiorastille. Tämä oli naisten kilpailussa myöskin meillä käytössä, mutta silloin suunta oli eri. Ja kyllä Göteborg sieltä kuitenkin ehtii nyt ennen muita tuohon rastille, mutta siellä vilkkui kyllä jo valot taimikossa hänen takanaan. Ja 11,4 ajassa 1.04. Noin 3 minuuttia ollaan jäätynyt tuosta Roope Näsin arvioimasta ajasta. Ja samalla voidaan todeta, että tänne kilpailukeskusalueelle alkaa laskeutua valtava sumu tuohon maan pinnalle. Ja kukapas siinä, ikallisten nousea voiman kuntoihme, Juho Ylinen, sitten UK Tiissareen, Turun metsänkävijät ja Janik Mihiels, Paimion rasti, Stora Tuuna, Tyrvingin kakkosjoukkue, MS Parma, Eero Heinonen, UK Delsen, Nydalens, Paimion rasti kakkonen, Shields UK, sitten Linné, Göteborgin kakkonen, Lahden suunnistajat, Kalevarasti kolmosjoukkue, NTNUI, Parman kakkonen. Nyt on iso letka ja siinä Kalevarasti kakkonen leimaan siinä Markus Räsänen. Kyllä, Umeå, UK Orjo Westerviks, Turun metsänkävijöiden kolmosjoukkue. Ja nyt näistä pienistä numeroista puuttuvat tietysti ne, jotka olivat tuolla taaemmassa letkassa. Siinä tulee Tampereen Pyrinnön kakkonen ja Antti Saikko. Rajakarlan suunnistajat myöskin, Halden. Minuutti ja 9 sekuntia ero kärkeen Stora Tuunan kakkosjoukkue. Siinä on Helsingin suunnistajat. Minuutti 15 nyt ero kärkeen ja Rasti Jussit viimeisenä. 49 joukkuetta, 1.17 eli jälleen pientä harvennusta. Joo, se on pysynyt tuommoisena vajaa 50 joukkueen ryhmänä tämä kärkiporukka ja oletettavasti sitten kohta tulee sieltä se vielä suurempi letka tai oikeastaan katkeamaton letka. Niin itse asiassa se on täsmälleen samankokoinen tuo letka kuin se oli tuolla edellisellä väliaikarastilla nyt kun tuo katsoi tuolta vielä uudestaan. Eli ei tuo reitinvalintaero sitten lopulta tuonut mitään muutosta tuohon joukon kokoon, mutta toki siellä varmasti vähän paikat vaihtuivat ja Helsingin suunnistajat nyt sitten tuolla tarkkailuasemissa Otto Kaario. Sitten tulee tämä toinen letka, Göteborg, Majorna, Tyrving, Snetringen, Nyköpings, Rones, UK Ravinenin kakkosjoukkue. Suomalaisjoukkueita harmillisen vähän, siinä juuri Kalevan Rasti ja Samuel Heinonen. 2.16 on ero kärkeen. Ja nyt odotamme sitten Tampereen Pyrintöä. Siinä on toinen tamperelaisjoukkue KV perässä, Valkeasken Haka, Navi ja Topias Ahola, Södertelje. Siinä nämä samat joukkueet on käytännössä mennyt tässä kakkosletkassa jo pitkän aikaa. Et nyt taas Kalevarasti Samuel Heinosella vähän parempi pätkä ja hän on nostanut itsensä tämän letkan tuonne ihan kärkeen ja pienentänyt hieman eroa kärkeenkin. Siinä meni Morten Boström, IFK Lidingö. Ja perässään Tampereen Pyrinnön Anton Kuukka. UK Linneeltä nyt useampi joukkue sinne 3. ja 4. lähes peräkkäin. Vajaa 3 minuuttia eroa kärkeen. Sitten Lappeen Riento. Tässä Ravinen. 3 minuuttia tasan on tuo ero kärkeen. Tyrvingin kolmosjoukkue, Nydalens SK kakkosjoukkue. Siinä Turun suunnistajat ja Vehkalahden Veikot suomalaisjoukkueista. Myöskin Vehkalahden Veikkojen kolmosjoukkue. Kohta 90 joukkuetta käynyt ja UK Hellen ja Peter Öberg tutulla tyylillä. Ikä alkaa Öbergilläkin 45 lähestyy ja takavuosien arvokisa menestyy ja edelleen vauhti myöskin Jukolan aloituksessa riittää. Kangasala SK ja Samu Lehtola siellä 94, 3.35 on ero kärkeen. KV:n kakkosjoukkue ja Ever kenttämies
sija 97, eli tuossa aika lailla nyt se joukko, joka tuossa kolmannessa letkassa sitten oli, mutta jonkunlainen reikä siihen tuli myöskin tuon jälkeen. Näin etenee siis tämä ensimmäinen osuus ja pimeys alkaa hiljalleen laskeutua. Tänään hän tuskin aivan semmoista sysipimeää tulee. Täytyy sanoa, että Suomen kesä näyttää tällä hetkellä parhaita puolia. Kattokaa taustalle, kauniita punaisia pilviä, vähän tuollaista sumua, usvaa, hieno nurmikkoalue. Näyttää erittäin hienolta. Ja itse asiassa tuolla taustalla, kun katsoo kauemmas, niin siellä näkyy seuraavalle osuudelle valmistautuvia suunnistajia. Hieno hetki. Ja kyllä tätä kuvaa kelpaa katsella. Suomalainen kesämaisema. Suunnistajien otsalamput tuolla jonossa kulkevat. Jono kiemurtelee tuolta peltojen välitse metsäsaarekkeita. Ja täällä käy sitten armoton kuhina 11,4 kilometrin kohdalla. Nyt 120. joukkue on Eksjö SUK siinä. Breda Roots, joka viime vuonna keikkui pitkään aloitusosuuden kärkipaikoilla, taisi jopa vaihtaa aivan kärjessä. Viimeisestä suomalaisesta kärkimenijästä ykkösosuudella siitä alkaa olla muuten Antti Harju aikaa melko pitkään. Muistatko, keitä suomalaisia on viimeksi tullut aloitusosuudelta kärjessä? Ei taida ulkomuisti riittää ihan sinne asti. Siinä mennään aika kauas, nimittäin Vaikosken Terän Antti Anttonen taitaa olla suomalaissuunnistajista edenneen vuonna 2010. Viime vuonna tosiaan Breda Rootsin Emil Auselius vaihtoi kärjessä. Vuonna 2022 Byosen Oskar Andrén. Ja nyt olemme sitten tuolla maalaismaisemassa Paimion Rastin viestinviejän kyydissä. Ja Paimion Rastillahan kulkee hyvin, kun molemmat joukkueet ovat olleet tuolla aivan kärkisijoilla tämän ensimmäisen osuuden mittaan. Loikka Pärn, eikä yllätä, että siinä vauhtia pidettiin. Loikka Pärn on kyllä ihan hyvä vaihtoehto tulemaan ensimmäisenä vaihtoon. Hänellä on aika hyvä loppukiri. Itse ajattelisin, että kun Juho Ylinenkin tässä kuitenkin on edelleen mukana, niin hän on toinen. Ja siinä taitaa juuri kuvissa pyrkiä ottamaan ja omaa linjaa ja Kapään vilkaisee vasemmalle ja Ylinen on vähän valetti konosmaista taktiikkaa tuolta kävelyhistoriasta ja kyllähän Ylisellä kestävyyttä riittää. Riittääkö sitten nopeus siinä vaiheessa, kun avataan pellit tuossa Kiitotiellä? Sinne on vielä jonkun verran matkaa, nimittäin tässä vielä tuo toisiksi viimeinen rasti, eli tuo pää 13,1 kilometrin kohdalla odottaa ja sinne nämä miehet ovat hiljalleen suuntaamassa, mutta vielä tässä suunnistustehtävää riittää. Arvioitu aika vaihdossa on 1.16 tälle osuudelle ja siihen olisi nyt 4 minuuttia aikaa. Tuossa oltiin jonkun verran jo perässä edellisellä väliaikarastilla. Jos loppukiriin mennään, niin tämä mies numero 7 Eero Heinonen on ainakin osoittanut kyntensä sprinttimatkoilla. Joo, ei tässä nyt ihan peliä pelattu kyllä ole hänenkään osalta, että on ihan tuntumassa tuohon kärkeen ja se voi olla, että tämä menee ihan kilvanjuoksuksi tuossa lopussa, että tässä nyt näytti olevan vielä vähän navigoitavaa jäljellä, mutta aika pian kuitenkin tullaan tähän lentokenttäalueelle ja sitten se on kaasupohja ja katsotaan kuka on ekana. Ja kyllä tuo miesten joukko harvenee nyt tuonne mäkeen, sen näkee aivan selvästi, että tässä haetaan nähdään nyt. Tuo kakkosletka tuolla tulee aika selkeästi, että tässä on se, oliko niitä 49 miestä. Tarkalleen. Ja sitten sen jälkeen tulee tuolla peltotiellä nyt sitten se seuraava porukka. Ja se aikaero siitä 49 miehestä, joka oli tuolla hetkellä Rastiussien Mikko Patana, tuo kakkosletkaan kärkeen Martin Albergeriin, se oli tuollainen 40 sekuntia, eli näköyhteyttähän siellä ei ole toki
tuossa maisemassa saattoi tuo kärkiletka valokeilat tuolla taivaanrannassa piirtyä. Tässä on nyt sitten sitä samaa maastoa, mitä me sinun kanssa päästiin vähän kokemaan, niin siellä pitää pikkusen aitoa menemään. Siellä on pohjalla varpua, lisäksi on tiheätä puustoa ja tuollaista raivaamistahan se on, että eteenpäin mennään, mutta kyllä nämä miehet sen taitavat. Vastaavan kaltaista se oli ja mukavaltahan se ei lainkaan tuntunut, mutta nämä miehet tekee tähän nyt sitten uran noille seuraaville, että siinä kun 50 miestä menee saman pusikon läpi, niin sen jälkeen seuraavia on siitä jo vähän helpompi tullut. Ja aivan siellä kuvan yläreunassakin vilahtelivat vielä lamput, eli tässä näkyvyyttä täältä ylhäältä katsottuna on nyt useita satoja metriä, jopa tuonne kilometrin päähän, ja aika pian ollaan sitten jo toisiksi viimeisellä rastilla. Ja sieltä alkaa oikeastaan se loppukiri tänne vaihtoon, ja Jukolan Viestin aloitusuuden voitto, se on yksi niistä tavoiteltavista menestyksistä, ja olisiko siellä NTNUI-värit, ja teille suunnistuksen seuraajille voimme kertoa, että NTNUI on siis trondheimiläinen tällainen teekkariseura. Heillä on tällaisia teekkariperinteitä, mikä liittyy myöskin viestin vaihtoon. Katsotaan, näemmekö tuota perinnettä tänään. Kestääkö sitten Mats Eismoon veto tuonne loppuun saakka. Siinä perässä tulevat sitten kyllä saalistajat, mutta hyvän näköistä on Eismoon meno. Ja tällä hetkellä näyttää vahvasti siltä, että Norjan teknisen yliopiston joukkue tulee vaihtamaan Jukolan Viestin kärjessä ensimmäiseltä osuudelta. Se on monella unelmana tulla ensimmäisenä vaihtoon Jukolan Viestin avausosuudelta, ja Mats Eismo on hyvin lähellä nyt tämä unelman toteutumista. Siinä perässä Gilles UK on Jonas Andersson, ja kyllä siellä Metsänkävinen Mihiäskin on, mutta näin näyttäisi, että Eismo kaartaa ensimmäisenä tuonne Kiitotien kulmaan, ottaa tuolta rastilta leiman ja sen jälkeen loppukiihdytys, ja katsotaan mitä tapahtuu, kun lähestytään tuota vaihtoa. Ja näin se vain tapahtuu, sieltä paljastuvat paljaat pakarat. Tätä on nähty Jukolassa aikaisemminkin, eli tuo huumori ja tuo tapa, se kukoistaa. Se nähtiin keväällä Tiiumilassa muutamaan kertaan, ja nyt se nähdään täällä Lakia Jukolan loppusuoralla Kauhavalla. Mats Eismo ottaa nimiinsä tämän vuoden Jukolan Viestin ensimmäisen osuuden ja pystyy jopa tuossa lopussa nipistämään tuon osuusajan 7-8 sekuntia alle Roope Näsin arvioiman äänen, eli kyllä miehillä nyt vauhti tuntuu olevan tässä kohdilla. Sitten seuraavat joukkueet siitä vaihtoon. Valot heijastuvat tänne jo oikeastaan tänne selostamoonkin saakka. Pitää olla tuossa vähän tarkkana, että nähdään tuo tilanne. Gilles UK, Turun Metsänkävijät, Ikalisten nousee voima, Paimion Rasti, Freidik, MS Parma, Stura Tuuna, IL Tyrvin kakkosjoukkue ja Göteborgin kakkosjoukkue, siinä 10 kärki. Ja katsotaan, onko tuo sama joukko edelleen kasassa, mikä oli tuolla edellisellä väliaikarastilla. Vaihtoo siinä myöskin Lynxialla 30 Florian Fritzeen, ja näin on kärki päässyt kakkososuudelle. Mats Eismo lähetti Sander Artsenin tuonne toiselle osuudelle. Jannik Mihiels tuo viestin Daniel Kashinille Ikalisten nousevasta voimasta. Yli sen jälkeen matkaa lähtee jatkamaan sitten Mikko Knuuttila, Paimion Rastilla Topias Arola, MS Parmalla Arto Talvinen, Stura Tuunalla Joakim Svensk. Kyllä tässä isot nimet ovat kärkipaikoilla ensimmäisessä vaihdossa. Aika lailla samana tämä porukka on tässä säilynyt jo pitkän aikaa. Ja siellä kärki valmiina haastattelussa. Mats Eismo, hur känns det att vara inne först? Nej, det är ju en väldigt god følelse det. Og først inn på Tiomila i fjor, da vant vi, så satte på at det er samme oppskrift i år. Vad var det som var svårt idag? Nej, det var å ha koll på retningen. Det var mye graps og opp og ned og stein i bunnen, og det er ganske røft, så det gjaldt å bruke kompasset ordentlig i dag. Och när NTNUI kommer först in till växling, då ska man visa rumpan. Hur mycket har du övat det? Jeg har øvd på det en gang, og det var på Tiomila i fjor, så det er ikke så vanskelig. Man må bare tenke på det før start og ha liksom lissa klar, sånn at du klarer å dra ned buksa og den ikke er knytt for hardt.
siinä Mats Seismo kertoi omasta osuudesta, että pääasia oli se, että pyrki käyttämään hyvin aktiivisesti kompassia, että kun maasto on kuitenkin tämmöinen aika matalamuotoinen ja siellä ei niitä olennaisia kohteita hirveästi ole, niin kun luottaa kompassisuuntaan ja käyttää hyvin kompassia, niin täällä kyllä selviää. Ja sittenhän vähän tuosta loppusuoraan episodista vaan totesi, että se on heillä tämmöinen perinne ja jos ensimmäisenä tulee vaihtoon, niin silloin kyllä pikkusen vyötärön nauhoja aletaan availemaan jo hyvissä ajoin, että ollaan sitten valmiina. Ei mulla kokemusta siitä ja sitten kuulumisia lisää tuolta aloitusosuuden kärkipäästä. Juho Ylinen, kärkikahinoissa ikallisten nouseva voima avausodelta vaihtoa, et nyt ihan ensimmäisenä tullut. Ja eikö se mukaan jotenkin hampaankoloa? No totta kai se jää, kun se menee tuossa lopussa, mutta vähän huonoa ajolinjoja. En tiedä, olisiko oli ihan loppukirissä, mutta sanotaan, että varmaan tulin kovinta vauhtia. Vaihtelu ei makseta puomille ja se oli tänään meidän ihan teemana, että juostaan pitkää pätkää vielä tuolla ei makseta puomille, että kaikki sekunnit pois. Oliko yllätyksiä vai oliko maasto nyt sellaista, mihin olitte varautuneet? No aika lailla semmoista, mitä odotettiin, että välillä juostaan tosi kovaa ja välillä sitten rymytään siellä pusikoissa ja suossa, että tosi vaihtelevaa ja semmoista mitä odotettiin. No me katsottiin tuossa, nähtiin kun kameramies juoksi perässä, kun te olitte Paimion Rastikassa. Ihan kun se olisi ollut sellainen Valentin Konosen taktiikka, että sä yritit vähän katseellakin ottaa siitä yliotetta. Oliko sellaista henkistä pelikin tänään? Pystyykö sitä käyttämään tänään tässä avausosuudella? No totta kai se aina, että tulee tiepätkä, niin mennään kaveri eelle ja näytetään, että se tulee tosi helposti siinä, vaikka se ei välttämättä enää tulekaan, mutta kyllä siinä vähän pitää sillä taktikoida. Hyvä, kiitos Juha. Tsemppaamaan, katsomaan miten teille käy tässä. Joo, Sinnalle ja Martalle terveisiä kotiin. Hyvä, sinne lähti terveiset. Ja nyt on sitten toinen osuus käynnissä tämänvuotisessa Jukolassa. Se tarkoittaa sitä kuuluisaa klassista pitkää yötä. Ja käydään vähän kuulostelemassa sitä, että miten muutamat kanssasuunnistajat, kenet he olisivat valinneet tänne pitkälle yölle, jos he saisivat sen oman unelmajoukkueensa laatia. Kyllä mä Syrjäläisen Topille lähtisin sinne pitkälle yölle. Tällä hetkellä ottaisin tuon Helsingin suunnistajista Topi Syrjäläisen. Syrjäläisen Topi HS:stä. Mä sanoisin, että Syrjäläisen Topi. Syrjäläisen Topin ottaisin. Oltiin tuolla Unkarissa leirillä ja siellä osoitti ihan hurjaa kuntoa ja laittoi joka matkalla kaikki nippuun. Varmaan jäi vähän hampaankoloon viime vuoden pitkästä työstä. Että hän on ollut älyttömän kovassa kevätkunnossa ja muutakin tunnetaan erityisesti yömiehenä. Ei oikeastaan juurikaan virheitä lamppu päässäkään. Fyysisesti myös erittäin vahva, että varmasti se osuuden pituuskaan ei juuri Topilla vaikuta, että vauhti vaan kiihtyy loppuun kohden. Topi tykkää ja on todella hyvä suunnistamaan yksin, joten hän pystyy tekemään sitä omaa työtä vaikka on siinä ryhmässä. Ja tietysti kun fysiikka on niin kovalla tasolla, niin ihan varmasti pystyy siellä nervikoisesti karkaamaankin muita tarvittaessa omilla reitinvalinnoilla tai ihan vain sillä fysiikalla. Pitkälle yölle mä ottaisin Kuukan Eliaksen, koska Elias on sellainen, että hän pystyy kuitenkin tekemään hyvin omaa työtä ja kuitenkin tosi varma yösuunnistaja. Niin kyllä mä sillä varmuudella ja yösuunnistustaidolla lähtisin rakentamaan. Pitkällä yöllä Oleksandr Kratov, koska hän on maailman paras yösuunnistaja. Marraskuun alusta hän on varmasti tehnyt yli 50 yötreeniä, suunnistustreeniä. Se mitä harjoittelee, että siinä ihminen tulee hyväksi. Kyllä täytyy ottaa hallitseva Ruotsin SM-mestari Simon Hector Snetringen kaveri niin pitkälle yölle. Hän on mun nähdäkseni todella taitava niin suunnistaja ja etenkin yösuunnistaja ja tänä vuonna ottanut stepin oikeaan suuntaan ja varmaan vielä isolle yleisölle vähän tuntematon, mutta kohta kaikki hänet tuntee varmasti, niin hänet ottaisin pitkälle yölle. Topi Syrjäläinen keräsi valtaosan äänipotista ja kyllähän Syrjäläinen nyt tällä osuudella sitten Helsingin suunnistajissa on. Tämä taktiikka varmasti porukalla on se, että nyt Syrjäläinen nostaa. Jukolahan siinä mielessä pitkä yö eroaa Tiiumilan pitkästä työstä, että Tiiumilassa juostaan putkea ja Jukolassa ihan tehokkailla hajonnoilla. Eli täällä tehdään kuitenkin enemmän sitä omaa työtä ja se saattaa mahdollistaa Topi Syrjäläiselle esimerkiksi karkaamisen, jos semmoinen paikka tulee. Ja aikaahan tuolle karkaamiselle toki riittää, koska toinen osuus tämän vuoden pitkä yö Jukolassa, se on 15 kilometriä pitkä.
Olle Kalered juuri sellainen avaus kuin odottaa sopii. Hän on pommivarma suunnistaja ja tuosta on sitten hyvä jatkaa. IFK Göteborg siellä 11. Suomalaisista Helsingin suunnistajien kakkosjoukkue Einar Melsom siellä 15. Lahden suunnistaja Philip von Arx vielä 20. ero kärkeen 33 sekuntia. Tältä sivulta löytyy sitten kakkosjoukkueita. Paimion Rasti kakkonen siellä 26. Lari Takanen keikkui kärkipaikoilla tuossa ensimmäisessä väliä, jossa sitten Pyrinnön kakkosen Saikko ja Kalevan Rasti kakkosen Markus Räsänen. Nuori Florian Fritzeliuksista upeasti 30. 48 sekuntia kärjestä ja hieman tuo jono venyy ja tuossa juuri sitten Otto Kaario 40. Oikeastaan aika maukas paikka Topi Syrjäsen lähteä tuolta pikkusen takamatkalta. Joo, ei se missään nimessä ole huono. Otto Kaariolta aivan hyvä aloitus. Ja tässä on nyt semmoinen tilanne, että tuolla taustalla sitten suomalaissuosikeista Kalevan Rasti ja Pyrintö on 3 minuutin päässä avauksen jälkeen. Ja se ei... Viestinviejän pitkälle yölle nyt Kymäläinen on itse tuossa paikassa. Elias Kuukka, jälleen vaikea vuosi. Ei ole päässyt terveyden kirjoihin oikein kunnolla. Joutuu jättämään Tiumilan väliin ja joutuu jättämään lopulta Jukolankin väliin. Antti Harju toimit Tampereella akatemian valmentajana. Mitä tiedät Eliaksen tilanteesta tällä hetkellä? No nyt kuuluu kyllä ihan hyvää tällä hetkellä Eliakselle, että on juoksee taas. Ja tavoitteet varmasti tuolla Unkarin EM-kisoissa, sinne on vielä aikaa. No niin, täältä löytyy nyt myös sitten Mats Haldin, 3-kertainen Jukola-voittaja, mutta rinnassa numero 1346. Toit kuitenkin joukkuevaihtoon siellä 133, niin ootko tyytyväinen, Mats? Kyllä, olen tyytyväinen. Ei tullut kuin pari pientä koukkuja, mutta pohkeet kramppasivat ihan alusta lähtien. No miltä se tuntui lähteä sieltä ihan perältä startti? Ihan hauska kokemus se oli kyllä. Sai juosta ohittaa porukkaa koko matkaa K-paikalle ja sitten kohti ykköstä. Sitten piti yrittää vähän juosta jonossa sen jälkeen. Oliko helppo tehdä täällä ohitus? Joo, se oli aika hyvä juosta ohi, että ei ole ollut vaikeuksia. No mitä sulle kuuluu nykyään? Tosiaan 3-kertainen Jukola-viestin voittaja. Nyt ette taida ihan voitosta taistella, mutta miltä tämä suunnistus vielä maistuu? Kyllä, suunnistus on hauskaa ja olenhan vaan kuntoilija nykyään, mutta se on edelleen hauskaa suunnistaa ja käydään välillä lenkillä, niin jotenkuten kulkee kuitenkin. Hyvä. Kiitos. Katsotaan miten teille käy muuten, mutta hyvä avaus, eikö niin? Joo, ihan hyvä. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Mielenkiintoisia vieraita ja tavallaan synttärisankareita täällä taas jälleen kerran tähän iltaan saadaan. Opiskelijoiden liikuntaliitosta on vieraita ja onnittelut. Liitto täyttää tänä vuonna 100 vuotta ja mitä Opiskelijoiden liikuntaliitto sitten tekee, niin ainakin edistää opiskelijoiden hyvinvointia, terveydellisiä asioita ja liikuntakulttuuria. Puheenjohtaja Mio Kortelainen, kerro vaikka ensin sinä, että miten opiskelijat voivat tällä hetkellä? Tosi hyvä kysymys. Siis opiskelijoillahan on ollut tässä jo vuosien saatossa vaikutuksensa siihen, siis yhteiskunnan kehityksen myötä opiskelijoilla on ollut haasteita mielenterveydellisissä asioissa esimerkiksi, mikä on korostunut tuossa sitten muutama vuosi sitten, kun oli koronapandemia, niin sen myötähän sitten tuli iso rysäys sille, että yhä isompi osa opiskelijoista voi yhä huonommin. Mä en nyt tarkoita, että kaikki vois mitenkään niin todella huonosti, mutta meillä on osa opiskelijoita, jotka ei enää samalla tavalla ole kiinni siinä erilaisissa normaaliksi koetuissa niin arjen niin kuin toiminnoissa, mikä on niin kuin ollut ennen pandemiaa sitä tavallista arkea, niin sellainen kehitys on ollut siinä pandemian myötä nyt vallitsevana. Ja te teette tietenkin sitten työtä, jotta entistä useampi opiskelija ja kaikki voisivat sitten lopulta hyvin. Ja suunnistus on tietenkin yksi hyvä tapa siihen. Markku Ranta-Halvari tapahtuma- ja koulutusasiantuntijana, mutta tänään myös suunnistajana ja 100-vuotissynttäreiden kunniaksi komea luku 1000 tuossa rintapielessä.
Miksi suunnistus on ollut niin merkittävä laji opiskelijoiden keskuudessa ja levinnytkin sitä kautta, kuten nyt historiikissa kerrotte, joka julkaistaan? Joo, kyllä. Että siitä on yhtä vanha kuin me ollaan, eli 100 vuotta meidän liitto, niin myös suunnistus on ollut mukana meidän kilpailu- ja harrastustoiminnasta. Ja silloin aikoinaan niin se tuli tällaisen uutena ja vähän modernina ja jopa vähän villinä lajina sinne akateemisten piireihin. Ja sitä kautta se on pysynyt sitten tämän 100 vuoden aika erittäin tärkeänä, missä näkyy paljon niin se, että suuri osa opiskelijoista, ketä suunnistaa, niin osallistuu esimerkiksi näihin tapahtumiin ja esimerkiksi meillä on paljon maailmanmestareita, jotka osallistuvat opiskelijoiden kisoihin, eli esimerkiksi Janne Salmi ja Thierry Sorsu mainitakseni muutamista. Onko suunnistajat sitten jollakin tavalla älykkäämpiä? Vaatiiko suunnistus jollakin tavalla älykkyyttä ja korkeakoulututkintoa vai sopiiko se ihan kaikille? Kyllähän se sopii ehdottomasti kaikille, mutta ei sitä haittaakaan ole, että siinä on kuitenkin se on lajina sellainen, että vaatii kestävyyttä, mutta myös sitten sitä vähän hoksottimiakin, mutta ehdottomasti sopii kaikille. Mio, kerro vielä, miten te juhlistatte nyt täällä sitten 100-vuotista taivalta ja oletko itse menossa metsään? Kyllä itse asiassa olen. Siis tämähän on yksi näistä meidän tempauksista nyt, kun 100 vuotta täytetään, niin sen takia täällä ollaan tiiminä. Ja itse siis en ole suunnistanut armeijan jälkeen. Et siinä on ollut useampi vuosi nyt välissä ja aika jännittyneen fiiliksi tässä ollaan lähdössä itsekin sitten tuossa aamuyön jälkeen vetämään. Hyvä, kiitos paljon teille. Kiitos. Siinä haastattelun aikana nähtiin hieman epävarmaa työskentelyä tuolla maastossa sekä Ikallisten nouseva voima MS Parma ja tässä sitten karua kuvaa Parman kannattajille. Aivan rastin läheltä menee siinä ja sitten kyllä hyvin paljon pitkäksi. Kaikki näyttää samalta niin kuin on jo todettu ja sitten kun se virhe tulee, niin sitä on hankala heti korjata. Ja ehkä tuossa joku toinen porukka meni tuohon suuntaan, mihin Parma jatkoi ja hän seuraili muita ja eikä ollut kontakti siihen omaan rastiväliin. Arto Talvinen siellä viestiä vie ja kyllähän tuo vähän heikko alku on, se jää takaraivoon äkkiä kolkuttamaan. Tässä tuon toisen osuuden tiedot. Mittaahan osuudella on kuvasta poiketen tuo 15 kilometriä. Väliaikoja saadaan sitten tuolta 4 kilometrin kohdalta Rantarastilta, jossa jo vierailimme ensimmäisellä osuudella. Ja sinne sitten aika tuota pikaa ollaan jo odottamassa kärkisuunnistajia. Kuvan perusteella tuo valoisuus on edelleen yllättävän vallitseva piirre. Toki nyt on aivan pilvetön taivas. Tuota usvaa tuolla maastossa näyttäisi leijuvan melko paljon. Valtavan hienoa maastokuvaa tässä. Tämä on kesäyötä parhaimmillaan suunnistajan kannalta ja siinä lamppujonon Jukolan viestin toisen osuuden kärjessä menee. Tähän paikkaan moni haluaisi päästä huippukunnossa vetämään Jukolan pitkää yötä, keskellä yötä siellä kärkiletkassa. Tähän voi sanoa, että on omakohtaista kokemusta myöskin, mutta valitettavasti koskaan aivan kärjessä ei vaihtoa tultu. Se erottelee jyvä takanoista. Sieltä tuo letka lähestyy ja lamppuja on tuossa, mitä nyt arvioitaisiin, kymmenkunta ehkä. Vaihdossa tilanne oli siis se, että kärjessä matkaa pääsi NTNUin Sander Artsen. Muutaman sekunnin turvin ennen Gilles UK:n Andreas Uller ja sitten Daniel Kassin Turun metsänkävijöistä Mikko Knuuttila Ikallisten nousevasta voimasta ja kaiken kaikkiaan tuommoinen 20 joukkuetta puolen minuutin sisällä. Joka tapauksessa vaikuttaa siltä, että aivan 40 joukkuetta tässä ei nyt enää tähän ensimmäiseen väliaikarastiin tule yhdessä, eli pikkuhiljaa alkaa kärkiporukkakin harvenemaan. Joo, ei missään nimessä, eli kyllä tuo mitä nähtiin tuossa GPS:ssä ja mitä hieman maastokuvissa tuon haastattelun aikaa, niin kertoi kyllä siitä, että vaativuutta on nyt tällä hetkellä ja koko ajan mitä vähemmäksi tuo suunnistajan joukko tuolla menee, niin sitä haastavammaksi se muuttuu myöskin ja kyllähän tuo ilta tuosta vielä jonkun verran pimenee, mutta ei todellakaan semmoista aivan täyttä yösuunnistusta tänään ei nähdä. Kun kärki lähestyy tuota Rantarastia toisella osulla 4 kilometrin kohdalla.
Ja hetken kuluttua nähdään sitten myöskin tuo numero. Ja onko siinä niin, että Stura Thuna on ottanut jo kärkipaikan tässä vaiheessa? Ja Joakim Svensk. Kyllä se näin on. Ja IFK Göteborg siinä perässä. Eli nyt nämä kaksi isoa. Hagaby 3, NTNY 4, Turun Metsänkävijät 5, Paimio Rasti hienosti 6, 7 sekuntia kärjestä. Sitten Göteborgin kakkosjoukkue. Ikaalisten nouseva voima ja Knuuttila 15 sekuntia hyvässä tuntumassa. Sveitsiläisjoukkue UL Norska, jolla Hubmanin veljekset viestiä vievät. UK Kåre, Kolmorden nyt 25 sekuntia kärjestä, Nydalens 27. Ja tuota isompaa ryhmää sitten nähdään tuolla järven takana tulemassa rinnettä pitkin. Reidik leimaa 13, Chils UK on nyt pudonnut tuonne 14, toki aikaero vain 38 sekuntia. Ehkä hieman huolestuttavaa on se, että suomalaisjoukkueita vähän vähemmän. No nyt juuri saadaan sitten Helsingin suunnistajat Topi Syrjäläinen, Lahden suunnistajat tasan minuuttikärkeen Aleksi Anttolainen. Ja Kalevan Rastin kakkonen. Valmennuspäällikkö Jere Pajunen vie viestiä. Sitten IF Brahe ja Emil Jansson. Järla, Jens Rönnolds nyt 1.14 kärjen takana. Sitten tulee Tampereen Pyrinnön kakkonen Aleksi Sorsa. Kalevan Rasti kolmonen, Iko H.P. Husqvarna. Sevedalens, Malungs, Turun Metsänkävijöiden kakkonen ja Akseli Virtanen. Halden. UK Orion ja Attunda 1.36 on nyt ero kärkeen. Tuollainen harveneva letka tällä hetkellä, eli kyllä tuossa alkuvaiheessa on tapahtunut muutoksia. Siinä UK Linnea nyt siellä 31. Minuutti 48 ero kärkeen. Lynx käy myöskin rastilla Janne Mänkärlä. Nyt ero kärkeen lähes 2 minuuttia. Eikä vieläkään näy muun muassa Tampereen Pyrintöä. Toki tuo aikaero vaihdossa oli sellainen, että ihan vielä ei välttämättä ole Pyrinnön aika. Siinä Rastijussit. Antti Hakala viestin viejänä. KV:stahan pitkälle yölle lähti Timo Sild, joka tuossa kyselyssä sijoitti Aleksander Kraattovin osuudelle, mutta valitsijat ovat olleet toista mieltä ja Sildhän teki tuolla Tiumiilassa kyllä kovaa työtä pitkällä yöosuudella, mutta ero, kuten todettiin, on se, että Tiumiilassa juostaan tuo pitkä yö putkiosuutena. Valkeakosken haka siellä 41, Aaro Aho on avannut hyvin. Sitten UK Densen, ruotsalaisjoukkue 3 minuuttia kärkeen. Ja onko siinä nyt sitten Parma? Ei Parman kakkonen siinä. Peter Pihl. Ei ole suomalaisjoukkueiden Pyrinnön ja Kalevan Rasti takaa jo käynnistynyt ainakaan kovin väkevästi. Tässä taitaa tulla Severi Kymäläinen, Tampereen Pyrintö 3.24 kärkeä jäljessä. Ja siinä perässä sitten Niel Tyrving ja Christian Sand UK norjalaisjoukkue ja Kalevan Rasti kyllä. Siinä on nyt kyllä hyvä ryhmä, mutta toki ryhmän pitää pystyä tekemään nöyrää suunnistustyötä ja saamaan hommat jengoilleen. Nyt tuota eroa on tullut jopa hieman lisää. Sitten siinä MS Parma ja Talvinen, jolla on varmasti vielä enemmän kasetissa nyt kokoamista tuon melko ison pummin jälkeen. Södertelje nyt siellä 51. Ja tuosta poimitaan sitten Göteborg Majorna. Siellä 53 IFK Muura. 4 minuuttia nyt ero kärkeen. Pikkuhiljaa tämä pitkän yön kaava alkaa seljetä, eli erot kyllä kasvavat. Ravinen nyt 4.11 kärjen takana. Kyllä sieltä hankala on puristaa sitä eroa pienemmäksi kärkeä. Tämä on ehkä enemmän semmoista suojaamista ja selviytymistaistelua nyt näillä joukkoilla, että yritetään pitää se ero kuitenkin siedettävänä sinne kärkeen, mutta kärjessä menee Stura Thuna ykkösnumerolla ja pitää hyvää vauhtia, niin tuossa on Kalevan Rasti Pyrintö aika hankalassa paikassa tällä hetkellä. Kyllä siellä pelottavan kova letka nyt on tuolla kärjessä menossa.
Joakim Svensk, Filip Ossiansson ja Haakabyyllähän viestiä vie Jerker Lysel, joka on aiemmin profiloitunut aikanaan kovana sprinterinä ja myöskin Jukolan aloitusosuuden viejänä. Haakaby, kestääkö loppuun saakka, mitä luulet, onko miehistö sellainen? Heillä on ihan hyvä joukkue. Filip Dahlgren seuraavalla osuudella on myös erittäin kokenut viestiviejä ja hyvä yösuunnistaja. Ja ankkurina tietysti Martin Rekborn, maailmancupin johtaja tällä hetkellä. Jukolan viesti etenee toisella osuudella 4 kilometrin kohdalla. Kauniissa suviyön maisemassa. Metsien ritarit taittavat taivalta otsalampujen valossa ja tässä tilanne Stora Tuuna Joakim Svensk leimasi ensimmäisenä aivan hänen vanavedessään IFK Göteborg, Haakaby, NTNUI, Turun Metsänkävijät ja Paimio Rasti, myöskin IFK Göteborgin kakkosjoukkue ja suomalaista mukana kärki kymmenikössä ikallisten nouseva vuonna Mikko Knuuttila. Tuossa 2 mielenkiintoista nimeä siellä 9 ja 10, eli Johan Norskan, Martin Hubban ja hänen perässään siinä Uko Kooren, Eskil Chinneberg. Minkälaisia ajatuksia herättää tuo kaksikko tässä vaiheessa? Erittäin kokeneita kansainvälisen tason juoksijoita ja Martin Hubmanin jälkeen hän seuraava osuutta vie velipoika Daniel, joka on vielä enemmän meritoitunut moninkertainen maailmanmestari. Ja Johan Norskalla ankkurina siellä vielä Joey Hardorn. Eli ihan kovan kaliberin joukkueesta kyse, mutta mä en ole aivan varma, että kestääkö he sitten mukana näillä lyhyemmillä osuuksilla, jossa on vähän tuntemattomampia sveitsiläisnimiä, mutta toistaiseksi ainakin näyttää pyyhkivän hyvin. Näin kilpailu etenee siis toisella osuudella. Täällä ollaan Jukolan teltta-alueella ja täältä löytyy Team Olli Jokinen. Tässä on ykkösjoukkueen ja kakkosjoukkueen urheilijoita. Ville Maksimainen, mistä tämä idea lähti, että olette Team Olli Jokinen? Täällä on hienot tiimipaidatkin tässä päällä. Joo, yliopistoaikaan tuossa seurattiin paljon NRiä ja silloin Olli Jokisen päällikön otteita ja yliopistoaikaan osallistuttiin tämmöisiin tossupalloturnauksiin ja muihin ja keksittiin sitten, että lähdetään tällä Team Olli Jokinen nimellä, että samanlaiset otteet ja sitten siitä Jukolan viestin 2014 ensimmäistä kertaa ja nyt sitten täällä 2 joukkueen voimin tänä vuonna. Ja eka kertaa nyt olette 2 joukkueen voimin. Ja teidän joukkueessa on myös entinen huippuhiihtäjä Lari Lehtonen. Mitä veikkaat, Lari, tietääkö Olli Jokinen tästä teidän joukkueesta? No ihan varmasti tietää, kyllä se näkyy. En osaa sanoa, toivottavasti ei. Ehkä tietää kohta. Nimittäin, mulla olisi tässä nyt tämmönen Olli Jokinen visa, 5 kysymystä. Lähdetään tästä itse maksimaisesta liikkeelle ja katsotaan paljon menee 5 kysymystä ja tästä lähtee. Mistä joukkuetta Olli Jokinen valmentaa ensi kaudella? Nyt on paha. Ruotsissa jotain joukkuetta, veikkaisin. Antaako joku vähän jeesiä täältä? Ei ole täältä tulossa. Timroo kuuluu. Timroo, oikein. Jatketaan susta sitten. Mikä on Olli Jokisen 1 kauden pisteennätys NHL-runkosarjassa? 62. Ai jäi, se meni väärin. 91. Aika kova lukema. Kysytään tästä Lari Lehtoselta, että mikä oli Olli Jokisen ensimmäinen NHL-seura? Aika hyvä kysymys. Kysypä joku toinen kysymys. Ei ole siis vastausta. Ei. Tietääkö joku muu? Los Angeles Kings. Täältä löytyy tietoa eniten. Mainitkaa joku Olli Jokiseen liittyvistä lempinimistä. Voi vaikka mainita useampia. Päällikkö. Löytyykö joku muu vielä? Tuo oli oikein. Kurvitsapää. No siinä tuli molemmat aika tutut. Ja sitten viimeinen kysymys. Tuleeko 4/5? Kuka haluaa vastata tähän viimeisen kysymykseen? Otetaan yksi. Otetaan vaikka sieltä uusi. Sieltä otetaan. Mistä kaupungista Olli Jokinen on kotoisin? Kyllä se on Kuopiosta. Kuopioa se on! 4/5. Tämä on mun mielestä hyvä suoritus. Kyllä te Olli Jokisen huomioon tällä varmasti saatte. Hei, tsemppiä illan koitoksi. Kiitos. Näin etenee kilpailun kärki samalla kun Team Olli Jokinen siellä valmistautuu omaan suoritukseen. Lari Lehtonenhan on suunnistuksessa mukana Hollolan seudulla ollut nuortekin valmennuksessa ja tiiviisti lajin parissa. Hyvä esimerkki niistä joukkueista, joita Jukolassa on 100 määrin, erilaisia kaveriporukoita, yhteisöjä ja perhejoukkueita ja niin edelleen. Tässä kärki lähestyy nyt 8. rastia ja siellä odottaa tuollainen sivuttaisajonta. Joo, tässä
tässä nähdään nyt tämä hajonta, mitä myös ensimmäisellä osuudella kierrettiin. Eli tullaan aika suoraviivaisesti tämmöisen hyvin matalamuotoisen alueen läpi ja sitten on hajontarastit. Pitää ajoissa jo olla hyvin kartalla, että tietää mihin menee näiden suoalueiden jälkeen. Siinä on vähän ajouraa, mutta ne tuskin on kauhean huomattavia kuitenkaan. Siellä voi olla jotakin pienempiäkin ajouria, kun tässä selvästi on kuitenkin aika tuoretta metsätyötä tehty. Nyt näyttää tämä porukka, joka tässä ihan kärjessä menee, niin olevan aika lailla tässä oikealla rastille tulevassa linjassa, että siitä nämä joukkueet, kellä tämä G-hajonta on, niin täytyy alkaa pikkuhiljaa kaartamaan jo vasemmalla. Ja samalla tuolta taustalta nähdään, että Tampereen Pyrintö, Pan-Kristianstad lähestyvät tuota 7. rastia. Kuten kirjaimet kertoivat, niin kaikilla ei sama hajonta ole. Siinä Lahden suunnistajien värit vilahtivat. Se oli Aleksi Anttolainen ja oliko siinä Pyrinnön 2 myöskin kuvissa hetki sitten. UK Linnee, Farum Tiisfield ja sillä pyritään vähän ohituskaistalle. Turun metsänkävijät, onko Akseli Virtanen juuri siinä? Siltä näyttää, että tässä mennään tosiaan tätä aluetta, jossa pienet suot ja kalliot vuorottelee ja aika lailla sulassa sovussa siinä miehet avausosuuden tapaan tällä alueella juoksee. Kuitenkin rastivälin päätepisteessä on sitten hajontarasti. Tästä menosta on hyvä nauttia. Ja tässä vaiheessa vielä tietysti useamman joukkueen nämä kakkostiimit ovat vielä pelissä mukana sitten aamun tullen. Osalla tuo miehistö ei riitä toki isoissa seuroissa, kuten vaikkapa Göteborgilla tuo kakkosjoukkuekin on valtavan kova. Tuossa rastin lähestymisessä on kyllä syytä olla tarkkana, kuten karttakuvasta nähtiin, että siinä voi pieni ero tulla, mikäli ensin tuolle väärälle hajonnalle ajautuu. Katsotaan, miten näiden suunnistajien käy, kun hetki kuluttua sitten päästään tuohon rastille numero 8 näiden miesten kyydissä. Pitkässä letkassa siinä mennään ja taitaa olla Kalevan rastin kolmosjoukkue. Emil Cernis ehkä siinä näkyy. Ja nähdään, että aika ongelmitta kuitenkin siinä nämä hajontarastit on poimittu. Kukaan ei ole jäänyt siihen virhettä tekemään, vaan jatkavat vauhdikkaasti eteenpäin. Ja Topi Syrjäläinenkin siellä menee nyt jo lähempänä kärkeä. Hänellä tuo aloitus tuohon ensimmäiselle väliaikarastille ei ollut mikään superhyvä. Tässä nähdään Severi Kymäläinen, Tampereen Pyrintö on saanut ihan hyvin rytmistä kiinni, että on erkaantunut tuolle samaan aikaan lähteneistä muun muassa Söderteli Ravinen ja ohittanut MS Parman. KV:lla vähän takkuinen alku Timo Sildillä ja hän taisi siinä sitä sillan jälkeistä väliaikarastia lähestyessä tehdä vähän omalaatuisen reitinvalinnan kiertämällä sen louhosalueen eri puolelta kuin muut ja siinä meni kyllä aikaa hukkaan. Taisi olla Lahti Hollola Jukolassa, jolloin Silt myöskin teki näitä kovia kiertoja, vaikka hänetkin tunnetaan taitosuunnistajana. Erittäin paljon suunnistaa nimenomaan yöllä, tekee tuota yöharjoittelua ja Tiiumillakin ennen taisi siinä keväällä se 50 harjoitusta tulla, jos oikein muistan. Ja näin sitten tullaan tähän rastille. Siinä on Lynxin värit. Ja kyllä sieltä osa selvästikin nyt katsoo, että tuonne ei pidä pudottaa, vaan kääntää enemmän tuonne vasemmalle. Ja jos tässä väärälle hajonnalle tulee ja joutuu korjausliikkeen tekemään, niin kuin nyt juuri sitten tapahtuu, ja oliko Kalevan rasti siinä kyseessä? Näki koodin, se ei ollut oma, ja lähti sitten ihan oikeaan suuntaan kyllä, mutta virhehän siinä tuli. Sen sijaan Valkeakosken Hakanaaro Aho siinä kävi, ja nyt numero 19. Kalevan rasti 1 ja Rudolf Cernis leimassa siinä.
Jos katsotaan tuonne väliaika rastille tuota Czernisin tilannetta. Katsotaanpa kun se tuolta löydetään. Hän oli 3.33 jäljessä. Jos verrataan vaikka Valkeakoskisen Hakan ja Aara Aho, niin Czernis oli 40 sekuntia Ahoa perässä. Eli ainakin siihen nähden Kalevan rastimies on tullut nyt hyvin tuon osuuden. Ja tästä sitten odotukseen seuraavalle rastille 7,1 kilometriä ja tämä rasti siis Häjy. Ja kun Pohjanmaalla ollaan ja Kauhavalla, niin kyllähän puukot ovat keskeisessä roolissa. No tänään ei puukoilla taistella, mutta tämä Häjy on saanut siis siitä nimensä, että rasti sijaitsee lähellä kuuluisan kauhavalaisen puukotekijän, eli Iisakki Järvenpään syntymäpaikkaa. Ja kyllähän nämä puukot olivat Häjyjen vakiovarustusta tänään. Korkeintaan voidaan ajatella, että ratamestari on välillä ollut Häjy tehdessään hajontoja, mutta muuten tämä on tällaista sopuisaa etenemistä ainakin tässä letkassa, kun lähestytään tuota rastia ja saamme aivan tuota pikaa sitten kärjen leiman tuosta rastilta. Siinä Topi Syrjäläinen. Ja kyllä Topi on siirtynyt jo kärkipaikalle tässä aivan ehdottomasti näin. Perässään Haga Bürgerker, Lysen, Stora Tuna, Joakim Svensk, sitten NTN Nuin. Viestivee ja sitten Göteborg, Filip Ossiansson, Uko Koreski, Kinneberg, Uko Kolmorden. Mikaalisten nouseva Mikko Knuuttila ja Tsils UK tuossa mukana, samoin vielä Nydalens SK. 23 sekuntia 10 joukkuetta. 2 suomalaisjoukkuetta siinä. Helsingin suunnistajat ja Ikaalisten nouseva voima. Hienosti Mikko Knuuttilallakin lähtenyt tämä alku liikkeelle ja pysyy hyvässä tuntumassa. Ja odotetusti Topi Syrjäläinen on lähtenyt nyt ottamaan vähän aktiivisempaa roolia tässä porukassa ja johtaa. Ja mä uskon, että hän tekee ihan sitä omaa suoritusta siinä eikä hirveästi katsele mitä muut tekee. Ja tuossa katsoin, että NTN Nuilla ei olekaan Sander Artse, vaan siellä on Christian Forspakka, joka nyt vie viestiä. Samalla kun Ulla Norska ja Martin Huppman käy tuossa rastilla 1.06 euro kärkeä. Farun Tiisvild ja Gustav Runefors 1.10 Lahden suunnistajat. Sitten Kalevan rastin kakkonen Järla. Tässä on tämä letka, jonka menoa seurasimme tuolla aikaisemmin. Freidik, Pyrinnön kakkosjoukkue IF Brahe ja IKHP Husqvarna. 1.23 euro kärkeä ja 22. sija, ja siihen pyrkii sitten vielä mukaan Halden SK:n Nils Hellerud. Nyt on mielenkiintoista nähdä, että mikä on Tampereen Pyrinnön ja Kalevan rastin ero kärkeen tällä rastilla, että onko takaa jo käynnistynyt vai onko jääty mahdollisesti lisää. Kalevan rasti oli siis tuo 3.33 jäljessä tuolla ensimmäisellä väliaikarastilla. Rudolf Czernis silloin siellä 47, mutta kuten kuvista nähtiin, niin ainakin hän oli edeltään pystynyt suunnistajia niputtamaan. Severi Kymäläinen ja Tampereen Pyrintö oli 3 minuutin 20 sekunnin päässä kärjestä, kun jatkamme sitten matkaa täällä nimenomaan NTN Nuin. Nyt ei voi sanoa kyllä vauhdissa, koska joutuu ottamaan tuollaisen pienen kartanlukuhetken ja kääntää tuosta pienen suon yli tuonne melko jyrkästikin, mutta tuo varmasti kannatti tuo pieni. Sai siinä mahdollisesti kiinni. Oli meinas vähän pummi tulla siinä, mutta uskon, että hän sai kuitenkin kiinni. Ja tässä tulee tämä seuraava porukka, jossa mahdollisesti on sitten mukana myös Kalevan rasti, Tampereen Kyllä, Pyrintö. siinä on Kalevan rasti ja siinä on Valkeakosken Haka. Ja kyllä siinä on myöskin Kymäläinen. Tämä on nyt hyvä letka täällä taustalla. Ja ennen kaikkea ero kärkeen on nyt pienentynyt. Kyllä, tämä lupaa hyvää. Toki me tiedämme, että siellä nyt kärjessä vauhdinpitäjänä on Topi Syrjäläinen, jonka kevätkunto on ollut kyllä valtavan kova. Viestiliigan avanneessa kevätyön viestissä hän kyllä niputti muut ankkuriosuudella melko tyylikkäästi. Nyt on taas tyhjää. Alkaa kyllä erot repeilemään tässä, että ei mennä enää isoissa porukoissa. 3,5 minuuttia täyttyy hetken kuluttua, kun saadaan Tyrvingin kakkosjoukkue sinne ja Rasti Jussit. Kuinka kaukana sitten tulee KV ja Timo Sild. Siinä on Arto Talvinen MS Parmasta juuri rastilla.
Siellä 42-3-41 on Talvisen ero kärkeen. Hän on pystynyt pitämään tuon eron samana. Ei ole pystynyt saamaan kiinni toisin kuin edellä menevät Kalevan Rasti, Tampereen Pyrintö. Tässä nähdään ihan tätä kärkeä, että siellä taitaa pari joukkuetta mennä Göteborgin edellä. Mahdollisesti Topi Syrjäläinen siellä johtaa. Tämä on ihan tämän viestin absoluuttinen kärki tässä näissä juoksukuvissa. Ja olemme kyllä ehdottomasti kilpailualueen hienommassa maaston osassa ja kyllähän sinne jonkun verran uraa muodostunut tuon ensimmäisen osuuden myötä. Mainittakoon tuolta ensimmäisestä osuudelta muuten, että Suunnistusliiton joukkueen aloittajana huippu-urheilujohtaja Matti Heikkinen ja ei ole vielä vaihto koittanut hänelläkään. Siellä 1000 joukossa kulkee tällä hetkellä Heikkinen. Okay, Hassan, Turkish team here in Jukola relay. What has it been like? Well, amazing. The terrain is really tough, and while you are running, you are fighting with the terrain, and also reading the map is very difficult to do the same things together. But you have to, you used to while during the race and enjoying the Finland orienteering terrain. So why did you come to Jukola? Because in Turkey we are more than 30 years experiences about orienteering, but we are not have a international achievement yet. But when we came here, we experiences more experiences. After that, we will go our country. I hope our new runners will be experiences about that. We will give our experiences them. Sounds good. Thank you. Hey, you're welcome. Thank you. Siinä vieraita Turkista ja kokemuksia ovat hakemassa täältä ja oppimassa myöskin. Ja varmasti aika eksoottinen elämys on pelkästään tällainen maasto. Sinälläänhän Turkki on ihan suunnistusmaa ja siellä on käyty myöskin leireillä ja kulttuuri on nousemassa. Eli ei mikään aivan tyhjä maa siinä mielessä, vaikka tuossa tietysti vielä ollaan enemmänkin oppimatkalla. Kyllä Turkki on monelle huippusuunnistajalle tuttu leiripaikka ja siellä on hienoja maastoja ja hyviä karttoja ja sellainen maltillinen ilmasto talvella, erityisesti juuri talvella, kesällä ehkä vähän turhan kuuma. 7,1 kilometrin kohdalla kello käy tällä hetkellä 7 minuuttia siitä, kun Kärki ja Topi Syrjäläinen Helsingin suunnistajat siellä on leimannut 80 joukkuetta ja nyt juuri Lappeen Riento siinä kävi siellä 81. Du heter vad då? Rasmus Pettersson. Hur var det här att stå och vänta på kompisen Rasmus? Ja, det var lite oväntat för jag såg honom där när jag spurtade så jag var helt säker på att han skulle vara här. Men han såg mig tydligen inte då. Hur länge har du stått här? Ja, några minuter. Hur gick orienteringen då? Ja, orienteringen gick bra men kroppen kändes inte bra alls. Så jag har gått väldigt långsamt. Men ja, det var fint i skogen i alla fall. Men jag hade ju kunnat springa mycket fortare om jag var i den form jag brukar vara. Men ja, det var kul ändå. Siinä oli käynyt vähän kuin Roope Näsille konsana aikanaan tuolla Eno-Jukolassa, eli ei näkynyt kaveria, muutama minuutti sinne jouduttiin odottelemaan, mutta... Kävi niin sanotusti perinteiset. Tässä nähdään livenä viestitilannetta ja äskettäin kärjessä ollut Topi Syrjäläinen Helsingin suunnistajat on pikkusen takamatkalla. Mahtaako olla joku pieni virhe tullut siinä hieman aiemmin? Stora Tuuna vie joukkoja ja ihan tuntumassa siinä Hagaby ja Göteborg, eikä Helsingin suunnistajatkaan todellisuudessa kaukana ole. Ja vaikka tässä korkeuskäyriä rinteessä on melko paljon, niin itse asiassa tuohan oli aika loiva paikka tuolla kohtaa. Eli tuossa
pitää ymmärtää tuo rinteen suurta. Nyt näyttäisi siltä, että kun tuo kolmikko on tuon L-hajontansa ottanut, niin valitsevat tuolta alakautta polkukierroja. Se ei välttämättä ole mitenkään huono ratkaisu. Se on oikeastaan se paras ratkaisu tälle rastivälille, että Syrjäläisellä on vielä siinä omalle K-hajonnalle hieman matkaa. Hän ottaa pienen nousun ja hakee tuolta taustalta ja sitten taas tuollaista nousevaa vastapallokumparetta. Joka tapauksessa molemmille rasteille tässä näytetään samaa reittiä tulevan. Ja tuossa on tosiaan tuommoinen kohtuullisen selkeäkin jyrkähkö rinne vasemmalla kädellä ja sitten tuommoinen tasanne soistuva maa siinä, ja siinä kasvaa sitten vähän enemmän aluskasvillisuuttakin, niin kuin me Timo tuossa pari päivää sitten juuri näillä paikkeilla havainnoitiin. Tämä oli se kohta, kun Antin selkä alkoi painumaan jo sinne huutoetäisyyden ulkopuolelle. Siinä vaihdettiin vanhoja kokemuksia ja kyllä mestari Harju näytti, että miten taidetaan tuon käyrästön salat. Syrjäinen valitsee nyt suoran reitin tuonne. Olisiko ollut järkevää pudotella tuonne, missä nyt kolmikko menee? Näyttää etenevän kuitenkin aika vauhdikkaasti tuolla ylhäällä, että rastinottohan on hyvin haastava tältä Syrjäläisen reitiltä, mutta jos hän sen pystyy tehokkaasti suorittamaan, niin tavoittaa kyllä kärjen tuohon rastille mennessä. Majarasti, joka sijaitsee 8,8 kilometrin kohdalla. 5 minuuttia ollaan tuosta Roope Näsin arvioimasta aikataulusta jäljessä ja sieltä alakautta kärki tulee ja numero 1 Stura Thune. Ja kyllä Topi Syrjäläinen sieltä kuvasta oikealta pystyy hyvin leikkaamaan yhtä aikaa lipulle kuin siinä myöskin Haakabyn Lysel. Ja siellä hieman taustalla kompuroi sitten Göteborgin viestinviejä. Onko nyt tämä nelikko sitten irtoamassa ja mitä tämä tarkoittaa viestin isossa kuvassa, kun nämä joukkueet ovat nyt irti? Siltä nyt vähän vaikuttaa. Toki erot taakse ei välttämättä suuret ole, mutta nyt lähdetään tästä taivaltamaan nelikon voimia. Siinä on kovan tason yösuunnistajia. Joakim Svensk, Topi Syrjäläinen, Jerker Lysel muun muassa. He pystyvät kyllä pitämään nyt kovaa vauhtia ja mahdollisesti kasvattamaan tuota eroa. Ja se nyt ehkä sataa sitten näiden suurien ennakkosuosikkien Stura Thune ja Göteborgin laariin tämä tilanne, jos tässä nyt on tapahtumassa tämmöinen irtiotto. Paimion Rasti käy siinä nyt 5. Vajaan minuutti on ero kärkeen. Sitten saadaan Turun metsänkävijät. Nyt tällaisia yksittäisiä suunnistajia tipahtelee tässä helminauhassa tuohon rastille. UK Koore, minuutti 10. Eskil Kinneberg tosiaan siinä hyvin vahva juoksija, hänkin minuutin verran kärjestä. Farun Tiisvilde ja Gustav Brunefors. Sitten Pyrinnön 2. Aleksi Sorsa, hän pitää hyvää vauhtia. NTNU on nyt pudonnut tuonne 1,5 minuutin päähän. Christian Forsbacka Nydalensilla, Jon August Osmuen, Göteborgin 2. ja ikallisten nouseva voima sijalla 13. Järla, Chils UK edelleen pysyy mukana. Ja IF Prahe suomalaisjoukkueesta ilahduttavasti Emil Jansson. Nyt 1.42 on ero kärkeen ja jos katsotaan näitä tähän mennessä nopeimpia tällä osuudella, niin Gustav Runefors on ollut kaikkein nopein. 43.24 tälle rastille, eli Farum Tiisvilde etenee kaikkein vauhdikkaimmin. Uko Linne ja Milos Nikodim siellä 18, Iko HP Husqvarna 2 minuuttia kärjestä. Sitten saadaan sinne myöskin Turun metsänkävelin kakkosjoukkue ja Akseli Virtanen ero kärkee 2 minuuttia 13 sekuntia. Metsänkävelin 1 osalta ehdoton takaisku oli se, että mekin näimme eilen Samu Heiskan kulkevan täällä keppien kanssa. Joo, Heiska oli varmastikin kaavailtu ankkuriksi, mutta valitettava loukkaantuminen siinä, niin se verottaa jonkun verran Turun metsänkävijöiden joukkueen iskukykyä. Siinä hienosti Kalevan Rastin kakkosjoukkue hyvällä sijalla. Ja missä sitten tulevat Kalevan Rastin 1 sekä Tampereen Pyrinnön 1. Edellisellä väliaikarastillahan tuota eroa oli. Tässä nähdään nyt 2.44 Kalevan rastilla. GPS-kuvassa tätä putkipätkää Stura Thunen johdolla. Siinä mennään ihan vaativia rasteja on ja on ollut, mutta ihan sujuvasti tämä kärki
kärki tässä toteuttaa. Ja sitten tämä 19 rasti, niin se nyt ei ehkä kaikkein vaativimmasta päästä ole, kun se on mäen huipulla. Se on meidän seuraava televisiorasti. Ja siihen saavutaan ihan tuokion kuluttua. Tässä tämä 18-19 väli se on hyvin pitkälti suoraan ja kompassisuunnalla tuon keskellä olevan mäen huipun kautta suurin piirtein tai sitä vähän sivuten kohti rastia 19. Varmastikin tuo nousee tuolla edessä sen verran kuitenkin tuolla, vaikka yö onkin, niin nousee tuolta tuo rastin 19 mäki esille ja siinä vaan ylitetään tuommoinen tiheä taimikko, mutta suunnat otetaan jo edelliseltä mäeltä ja pystytään aika kohti suoraan sitten suuntaamaan tuon rastimäen huippua kohti. Tampereen Pyrin Kalevan rastin tilanne tällä hetkellä se, että tuolla edellisellä väliaikarastilla ero kärkeen on 3.37 molemmilla joukkueilla, samassa letkassa Valkeusken Haka ja Aaro Aho sijoitukset 27. 28. 29. Kun tässä kuljetaan sitten kärjen kyydissä Topi Syrjäläinen sekä Joakim Svensk taittavat taivalta nyt juuri tuota väliä, josta äsken Antti Harju antoi hyvän luonnehdinnan ja kuvailun, miten se tulee suunnistaa. Ja kyllä sillä taivaanranta koko ajan kajastelee vaaleana, eli ei yö tästä enää taida pimentyä. Aurinkohan sitten nousee 3.19, eli reilun parin tunnin kuluttua. Ja tässä ollaan nyt siinä taitekohdassa, ja tämä Jukolan pitkä yö, se on tämän verran pimeä sitten tänä vuonna. Pitkään se ei tosi pimeä ole, että kolmannen osuuden aikana saattaa alkaa jo vähän taas valaistua olosuhteet, mutta tällä hetkellä mennään kuitenkin vielä aika pimeässä ja nyt on taas Topi Syrjäläinen vaikuttaa ottaneen siinä tahtipuikon haltuunsa ja tekeekö se kuitenkin hiukan tiukkaa IFK Göteborgilla siinä letkassa pysyminen. Vauhti on varmaan tapissaan ja suoraan mennään ja varmaan melko kovaakin. Ja otan jälleen tuolta kolmannelta väliaikarastilta KV:n Timo Sild 5.28. Ei ole pystynyt aivan parhaimpien vauhtiin tuossa. KV on tänä vuonna mukana kokonaan ulkomaalaisella seitsikolla, mikä on kieltämättä hieman yllättävää, mutta tämä on tilanne ja KV on nyt ollut suurviesteessä sellainen yllättäjä viime vuonna yllättävänkin korkealla, mutta tälle vuodelle tuo nippu ei aivan niin rautainen ehkä ole, että taistellaan terävimmästä kärjestä, että KV osaa yllättää. Kun kuva siirtyy sitten jo 9,9 kilometriin meidän seuraavalle väliaikarastillemme, joka kantaa nimeä Taimi. 2/3 tästä toisesta osuudesta on hetken kuluttua taitettu ja mitä ilmeisemmin sieltä tullaan Topi Syrjäläisen johdolla kyllä tuo hahmo nousee tuonne kumpareelle ja tämän jälkeen sitten maastotyyppi muuttuu täältä kalliosta vähän toisenlaiseksi ja siitä pitkät housunlahkeet lepattaen, tukka tiukasti sidottuna, hän leimaa kärjessä ja kyllä tässä nyt 3 joukkuetta on, eli se havainto, jonka jo teimme hieman tuolla edellisellä väliaikarastilla ja mitä tuo GPS-seurannan häntäkin näytti, niin IFK Göteborg ei pysy nyt tässä kyydissä mukana. Siinä on vähän seuraamisvaikeuksia ollut ihan selkeästi, että sieltä näkyy lamppu tulevan rastille, mutta ei ole enää kontaktissa tähän kärkikolmikkoon, joka pitää hyvää vauhtia ja Göteborg on nyt yksin 4. puolisen minuuttia kärkeen jäljessä. En tiedä, alkaako jo vähän matka painaa. Tässä olisi semmoinen 5 kilometriä vielä taivallettavana. Ja voi olla, että seuraavaksi sieltä takaa sitten joukkoita liittyy hänen seuransa. Kyseessä siis Filip Ossiasson ja ei hänkään nyt mikään ihan eilisen Teeren poika ole näillä osuuksilla, mutta ei pysty nyt vastaamaan kärkikolmikon vauhtiin ja sieltä seuraavat valot sitten lähestyvät. Paimion rasti oli 55 sekuntia edellisellä väliaikarastilla jäljessä ja Topi ja Sarola on tehnyt hyvää työtä ja jatkaa tuota samaa vauhtia nyt 1.03. Sitten Turun metsänkävijät UK Koore, Farum Tiisvilde, NTNUI ja siihen mukaan vielä Pyrinnön 2. Aleksi Sorosa, taitava yösuunnistaja. Sitten Göteborgin 2. numerolla 131 Järla. Numero 14 Nydalens
Chills UK, Ikaalisten nouseva voima Knuuttila siinä, UK Kolmoden IF Prahe ja vielä siihen mukaan IKHP Husqvarna 18 joukkueena 1.36 ero kärki. Siinä on vähän Nouskilla jo edelliselle väliaikarastille oli eroa vähän repsahtanut kärkeen. Se on nyt pysynyt tuossa 1,5 minuutissa, mikä on vielä ihan siedettävä, mutta enää kontaktia kärkeen tietenkään ole. Siinä nähtiin muuten Paimio Rasti Topias Arola kaivoi takataskusta geeliä rastileimauksen jälkeen. Ja onhan tämä matka sen verran pitkä, että sitä lisäenergiaa, jos mahdollista, niin on hyvä nauttia. Mielellään tietysti juoman kerran. Nesteytys on ihan yhtä lailla tärkeä. Uko Linne nyt siellä 19, 208 Nikodimin ero, 207 korjataan Attunda, sitten Turun Metsäkävenen kakkosjoukkue, eli aikalla samaa tahtia jatkaa nyt tämä ryhmä tuossa. Halden SK 227. Ja sitten ollaan kärjen kyydissä ja vähän tuollaista erilaista maisemaa, eli vähän tällaista siirtymäväliä jälleen. Juoksuvauhtia nostetaan ja tämä ei välttämättä ainakaan lupaile hyvää sitten Filip Ossianssonille, joka tuolla oli jo kärsimässä hieman tuossa edellisellä väliaikarastilla. Siinä taisi vähän Ruotsin pojat heittää tarinaakin, olin kuulevina, niin en tiedä vaihtiko koodia vai spekuloitiinko, että aika hyvä tilanne tässä vaiheessa. Tietävät ihan takuu varmasti olevansa Jukola-viestin kärjessä ja siinä Toppi Syrjäläinen pitää vauhtia ja Sture Thuna ja Haagapyy kiltisti perässä. Jerkerillä oli vähän, Jerker Lyselillä tällä Haagapyy-juoksijalla vähän jotakin pientä korjailtavaa tuossa lampun asennossa äsken, mutta ilmeisesti kuitenkin kaikki rensselit toimii suht koht normaalisti. Ja tässä nähdään tätä rastiväliä. Lähestytään tuota Kotka-rastia, joka on sitten seuraava väliaikarasti. Ei tässä juuri reitinvalintaa ole. Juuri meinasin sanoa, että pientä reitinvalintaa on yritetty ehkä tarjoilla, mutta kaikki todellisuudessa kyllä menee samoja uria tuossa pellonlaitaan. Se oli tuossa, missä Ukon Koore on tällä hetkellä, niin me taidettiin Timo lopettaa juokseminen, kun maastopohja muuttuu sen verran tunkkaiseksi, mutta mä luulen, että nämä pojat ei sitä tee. Ei tee. Ja siitä sitten noustaan tuonne mäen päälle ja aika tuollainen tarkka piste nyt tuo seuraava rasti numero 20 ja tässä kohtaa ollaan tosiaan putkiosuudella näiden miesten osalta ja kyllä Topi Syrjänen koko ajan siinä saa suunnistustehtävää tehdä, mutta helpon näköisesti seuraa kyllä Joakim Svensk perässä Svenskin veljeksistä tämä vanhin ja siellä taustalla Jerker Lysel. Itselleni on jopa pieni yllätys, että Lysel pysyy näin hyvin tässä perässä, koska hänenkin niistä huippuvuosista alkaa olla jo aikaa. Mies, joka tunnettiin myöskin tästä panssarivaunuharrastuksesta. Jerkerillä oli paljon jalkavammoja ja siihen se ura ehkä siellä absoluuttisella huipulla sitten tässä pari vuotta sitten loppuikin, mutta on nähtävästi kuitenkin harjoitellut ihan hyvin ja kestää kyllä ihan hyvän näköisesti tuossa mukana ja tässä nähdään, tämä on ihan todella hienoa aluetta, absoluuttisesti tämän Jukolamaaston paras kulkuisimpia avokallioalueita, missä nämä juoksijat tällä hetkellä liikkuu. Tuolta 4. väliaikarastista kerrottakoon, että Tampereen Pyrintö Kalevan rasti jatkavat edelleen yhdessä samoin Valkeusken Haka, mutta nyt ero on 4.04. Eli siihen tulee koko ajan hieman lisää ja kertooko se siitä, että nyt kärkikolmikon vauhti on ylivertaista muihin verrattuna? Siltä se vaikuttaa, että ihan hyvää työtä siellä varmaan tehdään, mutta kärki vaan liikkuu yksinkertaisesti kovempaa ja tässä on kuitenkin vielä se 4 kilometriä vaihtoa ja jos nämä kaverit pystyy pitämään tätä kovaa vauhtia tai jopa kiihdyttämään vielä muihin verrattuna, niin se voi revetä jonkun verrankin vielä se ero tonne takaa ja se tekee taas vähän tukalaksi sitten näiden Tampereen Pyrinnön Kalevan rastin tilanteen. Näin käytiin tuolla Kotkan pesällä, jossa todellakin tuollainen hieno laavu, mökkirakennelma, siellä tuletkin näyttivät laavulla olevan ja taustalla kajastelivat ja pientä tuollaista reitinvalintaeroa nyt sitten saatiin, kun päästiin puhumassa tuosta välistä. No joo, mä en ihan ole varma tuosta Pyrinnön Kalevan rastin valinnasta, että onko se nyt ihan sitten kuitenkaan nopein
että tässä mitä nämä muut joukkueet on toteuttanut, ne pystyy kuitenkin tulemaan pidempään noita teitä pitkin ja pellolaitaa tuossa, että tuolta tullaan kuitenkin tuon aika ankean hakkuaukon lävitse sitten suolle ja kohti rastia. Tässä nyt puhutaan ehkä siitä 10 sekunnin erosta korkeintaan, mutta kuitenkin kun ollaan taka-ajoasemassa, niin mielellään sitä aina niitä optimivalintoja vetäisi. Niin, kyllähän se lähtee kertymään. Se oli yli 4 tuossa edellisellä väliaikarastilla ja tuo valinta on tuon rastin jälkeen. Ja nyt nähdään sitten, että Ossiansson on ajettu kiinni. Tuo GPS-seurantakin se meille kertoo. Ero on revähtänyt minuuttiin. Nyt on varmastikin Ossianssonilla se tilanne, että pitäisi pystyä vakioimaan tuo paikka tuossa letkassa, mutta tuo kehon kieli, kun kaveri pudotti jyrkänteeltä alas eikä oikein lähtenyt jatkamaan, niin se ei välttämättä lupaa hyvää. Siinä tulee sitten Farun Tiisvilde, UK, NTNY, Järla ja Paimion Rasti. Topias Arola hienosti mukana siinä letkassa ja nyt Göteborgin kakkonen, samoin kuin Pyrinnön kakkonen siinä tuntumassa. Hiko, HP, Husqvarna, UK, Kolmoden ja Chills UK, nämä samat joukkueet, joita tuossa jo aikaisemmin seurattiin, mutta missäs on sitten Mikko Knuuttila, sieltä siinä tulee 6 sekuntia nyt tuohon edelliseen mieheen eroa IF Brahe myös siinä. 18 joukkuetta minuutti 50 sisällä. Ovatko nyt nuo 2 viimeistä suomalaisjoukkuetta hieman tiukilla? Tulkitaanko kehon kieltä tällä tavalla? Tässä on kohta 11 kilometriä painettu menemään keskellä yötä, niin se voi alkaa pikkuhiljaa painamaan joillakin tuossa. Ja erityisesti niin kuin sanoit, niin Göteborgin Ossianssonin meno vaikutti vähän, että iskarit paino pohjaa siinä, kun se tiputti sen jyrkänteen alas. Että voi olla aika tiukka tämä loppumatka. UK Linné, Milos Nikodim ja Attunda UK on Daniel Ross nyt 2.15, 2.20 kärjen takana. Varmasti tuolla nyt viimeisten miesten valot edellistä letkasta vilkkuvat. Sitten Halden ja Turun Metsänkävijöiden kakkosjoukkue. Ja täältä nousevat sitten seuraavat ja Aaro Ahon johdolla tullaan Valkeakosken hakamies, joka talven ja kevään harjoitteli Haldenin joukkueen mukana ja tuolla Tiumilla viestissä edustikin Haldenia, mutta sitten täällä Suomen kilpailuissa Valkeakosken hakamies on Pälkäneen Lujallukon kasvatti ja taittaa taivalta tuolla letkan kärjessä. Aleksi Anttolainen Lahden suunnistajista on nyt hieman yksin tuossa välissä. 40 sekuntia on eteen eroa. No takaa vilkkuu onneksi valoja. Anttolainen on nyt kyllä hitain näistä tähän mennessä rastilla käyneistä, eli Aleksilla käyrä hieman alaspäin. Käyrä alaspäin myös UL Norskalla, Martti Hupmanilla hieman, että hän oli kyllä huomattavan paljon lähempänä kärkeä tuolla aiemmin. Siinä edelleen hienosti Kalevan Rasti kakkosen Jere Pajunen painaa menemään sijalla 25. Kestääkö Pajusen pohjat tämän? Onko lenkki maistunut oikealla tavalla? Kyllä mä uskoisin ja vaikuttaakin siltä, että kakkonen säilyy edelleen ykkösen edellä. Se nyt ei tietysti ollut lähtökohtaisesti toivottavaa, mutta näin se nyt vaan on, että Kalevan Rastin ykkönen on kakkosjoukkueen takana. Tässä vaiheessa osuuden nopein suunnistaja edelleen Gustav Runefors tähän Kotka-rastille. Hän on ollut 15 sekuntia nopeampi kuin Topi Syrjäläinen. Runeforsilla vauhti pysyy hyvänä toisin kuin kuvien perusteella tosiaan Göteborgin Filip Ossianssonilla. Nyt varmasti on sitten ne tietyllä tavalla vähän kohtalohetket siitä, että mihin suuntaan tuo Göteborgin käyrä alkaa kääntymään tällä osuudella. Freidik ja sitten Pyrinte, Kalevan Rasti ja Valkeakosken haka tämä kolmikko. Ja jälleen vajaa puoli minuuttia lisää edelliseltä väliaikarastilta, eli 4,5 minuuttia nyt tuo ero ja siinä viimeisenä Lynksin Janne Mänkärlä taistelee mukana ja melko liukas oli tuo kallio siinä. Pienellä luisulla tultiin rastille. Bredaryds myöskin vielä hyvin mukana. Jäämäs Parma, Arto Talvinen alun virheen jälkeen on pystynyt vakioimaan asetelmia, mutta ei hänelläkään tuo tämän päivän suoritus kyllä missään nimessä kiitettävällä tasolla ole. Tämä porukka, joka äsken kävi tässä rastilla, niin on vetänyt kyllä ihan hyvin, mutta sitä eroa koko ajan pikkusen tulee sinne kärkeen. Yksinkertaisesti siellä kärjessä menee kovempia äijiä Topi Syrjäläisen johdolla tällä hetkellä ja siinä nyt Stora Tunalla on aika mukava ollut matkustaa mukana ja kun tietää miten vahva joukkue heillä sitten on loppuosuuksilla HSL
ennakko on ainakin hivenen heikompi siinä lyhyillä osuuksilla, niin Stora Tuunan kannaltahan tämä näyttää hyvältä ja Haakapyy roikkuu kyllä myös mukavasti mukana. Stora Tuunalla uutena miehenä tämän vuoden joukkueeseen on noussut Ville Johansson. Anton Sjöqvist ei ole nyt ykkösjoukkueessa, eli tuo kokoopano on hieman erilainen kuin aikaisemmin. 4 perättäistä voittoa ja vahva ennakkosuosikki niin kuin kaikissa kaavailuissa olemme läpi käyneet. Nyt studioon on saatu sitten todellista konkariosaamista ja tämän alueen tietäjä. Tervetuloa Ilpo Pajula. 3. kertaa kilpailujohtajana näillä seuduilla vuonna 1979, 2007 ja nyt jälleen 2024. Mikä sai jälleen kerran tarttumaan tähän vaativaan tehtävään? No se oli varmaan tämä, kun Koivumäen Martti soitti ja kysyi Lapuan Virkiää järjestelyvastuuseen, niin se tuli siinä puhelussa samalla sitten se kilpailujohtajakysymys. Ja sitten kun jaosto ratkaisi tämän, että me lähdetään mukaan tähän, niin se tuli vähän niin kuin Manulle illallinen. Miten erilaista on järjestää kilpailua vuonna 2024 kuin vuonna 1979? No 79 niin tulospalvelu oli kaikki käsin laskentana, ei ollut mitään ATK-osaamista ja toimintaa silloin vielä, ja että onhan se muuttunut aivan täysin. Ja silloin Jukolassa se oli ennätysosanotto silloin Lapualla ja se oli 601 joukkuetta ja nyt puhutaan kuitenkin 1700 päälle olevasta joukkuemäärästä, että on se kolminkertaistunut siitä vuosista. Onko sinulla jotain sellaista hauskinta muistoa näistä eri Jukoloista, jossa olet ehkä ollut kilpailujohtajana toki muutenkin? Mitä on jäänyt mieleen? No ehkä sitä ensimmäisestä Jukolasta jäi sellainen asia mieleen, kun siinä rinteessä oli tällainen notkorastia, niin siinä penkassa niin lintu pesi koko kilpailun ajan ja se oli lehdistörasti vielä, sitä kuvattiin sitä lintua todella paljon. Aika hauska. Mikä tekee sitten ehkä tämänkertaisesta Jukolasta, Lakia Jukolasta erityisen? No se on tietysti 2 eri seuran yhteistyössä tekemä kilpailu ja nämä aikaisemmathan on ollut Lapuan Virkiän yksin tekemiä, mutta kyllähän se tietysti kun kisa kasvaa ja tehtävät ja vaatimukset kasvaa, niin kyllähän tämä yhteisöllisyys ja yhteistyö, jolla näitä isoja kisoja rakennetaan, niin sehän tässä on todella tärkeää, että kaikki pelaa yhteen hiileen ja toimitaan sen mukaan, mitä on sovittu. Hyvä. Kiitos oikein paljon ja mielenkiintoista yön jatkoa. Kiitoksia. Siinä nähdään tuota seuraavaa väliä. Ollaan tuolla Hiekkamonttu-alueella ja Antti, löytyykö siitä nyt jotain reitinvalintaa tai huomioita, joita tekisit tuosta alkuosalta väliä? No tässä niin kuin nähdään, niin Stora Tuuna lähtee rakentamaan aika turvallisesti tätä rastiväliä tänne, että kyllähän tässä niin kuin viivan myötäisestikin pystyisi vetämään hyvällä kompassisuunnalla kohti seuraavaa rastia. Uskon, että Stora Tuuna kääntää kuitenkin tuosta kohta tonne vasemmalle reitille, että tässä ehkä suoralla reitillä niin tärkeää olisi pysyä tuossa kohtaa ihan tarkassa viivasuunnassa ja pystyy ylittämään sitten tämä vähän hankalampi alue myös melko vauhikkaasti, että siinä voi olla aika tunkkanenkin paikka. Että Stora Tuuna tulee nyt tuolta kielletyn alueen reunan kautta, että toi on aika varma valinta tähän alkuosalle tätä rastiväliä. Tässä puhutaan nyt siitä yösuunnistajan valinnasta, eli tuota selkeäpää kiertoa, frisbeegolf-väyliä pitkin pystyy pitämään vauhtia, eikä tarvitse huolehtia sitten toisaalta niin tarkasti tuosta suunnasta. Ja johdattelevia kohteita on. Maastohan muuttui tuossa jälleen aivan tyystin, kun edessä kuvissa olimme tuolla Kotkan pesällä. Ja tässä sitten vielä tuo rastivälin loppuosa, joka päättyy tuonne Avokallion mäelle. Itsessään tuo paikan löytäminen ei varmasti ole vaikeaa, mutta ehkä riskinä on se, että ajautuuko tuohon vihreään
pystyykö sen väistämään nyt Stora Tuna, ja tässähän me emme muita kärkikolmikon joukkueita nyt näe tällä hetkellä, vaikka todellisuudessa sillä varmasti myöskin, ainakin me toivomme niin, että Helsingin suunnistajat on mukana. Joo, epäilen, että tässä tullaan myös tätä vasenta reittiä käyttämään jonkun verran, että täältä on kohtuullisen hyvää alustaa hakien, hyvä tulla kohti rastia. Eli tuota lampien välistä sitä kautta on vaihtoehtoja aika lailla suoraan. Stora Tuna tuonne vihreään tuntuu menevän. Välillä on sellainen tunne nykypäivänä, että ei huippusuunnistajat paljon näitä vihreitä kavahda, ja toisaalta saattaahan sieltä joitakin jälkiä jo mennä myöskin läpi. Mahdollisesti, eikä Stora Tuna ihan hirveästi kyllä näytä nyt väistelevän aika tunkkasen vihreätä aluetta, vaan syöksyy suoraan sinne sekaan ja hyvin tarkalla kompassisuunnalla todennäköisesti yrittää siinä edetä. Ja nähdään tuolla takaa Göteborg 2 nouski Tume. Siinä on todennäköisesti myös muita joukkoita mukana. Ottaa tätä vasenta valintaa, kun sitten taas Hagaby Jerker Lyselillä on ollut isoja ongelmia. Hän on tehnyt isoja virheitä ja äskettäin nähtiin kuitenkin, että hän oli siellä Stora Tuna ja HS:n Topi Syrjäläisen kanssa muodosti kärkikolmikon, ja nyt Jerker on aika kaukana. Harmi juttu, että vähän aika sellainen sympaattinen olo olla hänen puolestaan, että toivoin, että Jerker suoriutuisi tästä osuudesta hyvin, mutta se näytti olleen toiveajattelu. Sprinttisuunnistuksen arvokisa menestyjä, mutta kyllä näin on käynyt, eli tuo on selitys sille, miksi me emme tuossa nähneet sitten Stora Tunan kanssa yhdessä Hagabyytä. Valtava virhe, koska nyt jos ajatellaan tuo hännän pituus puoli minuuttia ja voi. Mutta me toivomme toki, että Topi Syrjäläisen GPS kulkee tuolla, missä Stora Tunakin menee. Tässä ollaan vielä 10,9 kilometrin kohdalla, ja tuossa pitää osata pudottaa yksi hylly alemmaksi, ja sieltä sitten löytyy tuo rasti lopulta. Ja tuossa on aika mielenkiintoinen paikka, kun tuossa mäellä noita erilaisia rakennuksia tai rakennelmia on useampia. Ne eivät kartasta välttämättä varsinkaan tuossa pimeässä niin hyvin silmään ota, ja pitää olla sitten tarkkana. Tässä säädötteli Nykvanin kakkosjoukkueen Viktor Löfgren juuri kävi häntä ennen siinä KV2 Ari-Pekka Lassila. Näillä miehillä sitten eroaa jo 12,5 minuuttia. Sijoitukset 90 parhaan joukossa. Seuraatte siis Jukolan viestiä Kauhavalta, sen toista osuutta pitkää yötä. Maisemat ovat kerrassaan upeat, ja kyllä tästä selostamostakin, kun katsomme tuonne taivaan rantaan, nuo oranssin eri sävyt, ne vaihtelevat kuin taulussa konsanaan, ja siellä kärki kulkee jossain alhaalla ja hiljalleen alkaa lähestymään sitten jo kilpailukeskusaluetta. Tuo arvioitu vaihtoaika tähän olisi itse asiassa noin parin minuutin kuluttua, ihan siihen ei taideta kuitenkaan yltää. Tuossa Ilpo Pajulan haastattelun aikana tuli mieleen, että kun Ilpollakin alkaa olla paitsi kokemusta niin ikää, niin perinteisesti ja kilpailujohtaja on sitten tuon Sanoma Kapulan kanssa juossut voittajajoukkueen rinnalla, ja Simo Martomaan muistelupätkässä nähtiin, että silloin 2007 Ilpon askel Simpsonilla oli vielä varsin vauhdikas. Katsotaan miten tänään sitten, vai onko Ilpo herrasmiesmäisesti ojentamassa tuota voittajan Sanomaa sitten loppusuoran alussa. Se nähdään aikanaan, kun aamu valkenee ja kilpailu pääsee tuonne 7. osuuden maaliin. Ja kyllä Helsingin suunnistajien GPS-täplä sinne välähti hetkellisesti Stora Tunan kanssa yhdessä. Joo, Topi Syrjäläinen on siinä Stora Tunan kanssa, muodostaa kärkikaksikon, ja seuraava porukka sitten, missä on muun muassa Turun metsänkävijät ja Ikallisten nouseva voima, lähestyy rastia hieman liikaa tuolta vasemman kautta. Pientä virhettä mahdollisesti siinä näillä joukkueilla tulossa rastia 25 lähestyessä. Mutta uskoisin, että tuossa ojien risteyksessä, mikäli GPS on ihan absoluuttisesti paikallaan, niin pojat kyllä saa kiinni, ja siitä sitten suunnataan kohti mäenhuippua ja sen takana odottavaa jyrkäinen rasti. Yllättävän monta eri toteutusta tälle välille nyt nähtiin, ja seuraavan kerran sitten tuota aikaeroa saadaan tuolta ojan rastilta 13,7 kilometrin kohdalta. Ja tässä nähdään tuolla
kuvassa IFK Göteborg on nyt joutunut taipumaan kyllä aika paljonkin. Filip Ossiansson siellä on Uko Kuore Eskil Kinnebergin kanssa ja aika isokin ero on repsahtanut kärkeen. Näin me olimme tuota kehonkieltä tulkitsevinamme. Toki on mahdollista, että siellä on tapahtunut myös virhettä, kuten Jerker Lyselle, joka tosiaan melko lyhyellä matkalla on pudonnut tyystin tuosta kärkitaistelusta. Taustalla nähdään siellä Tampereen Pyrintö ja Kalevan Rasti edelleen suurin piirtein samassa porukassa, ovat kulkeneet ihan lähdöstä lähtien ja tekevät siellä matkaa samoissa letkoissa. Siellä varmaankin Valkeakosken Hakan Aaro Aho myös mukana ja KV:n Timo Silti on saanut vähän paremmin suorituksestaan kiinni ja on nyt päässyt mukaan tähän porukkaan. Ilmeisesti näkee kyllä siellä edessä tuo letkan valot ja KV hän oli tuolla edellisellä väliaikarastilla 5.17 kärjen takana, kun esimerkiksi Pyrinnön ero ja Kymäläisen aika 4.30, eli Sildo on nyt pystynyt ruuvia kiristämään tuossa ja sitten olemme tuolla Ojarastilla 13,7 kilometrin kohdalla. Ja kyllä tällä toisella osuudella nyt sitten hieman ollaan taivuttu tuosta ratamestarin arvioimasta ajasta. Ja kyllä siellä varvikossa joutuu jalkaa nostamaan myöskin Stora Tuunan Joakim Svensk, joka tähän ensimmäisenä tulee ja leimaa. Ja me uskomme, että Topi Syrjäläinen on siellä taustalla ja kyllä näin on. Numero 3 sieltä vilahtelee ja vain 9 sekunnin päässä on Syrjäläinen. Viime vuonna Syrjäläisellä pitkällä yöllä oli synkkiä hetkiä. Hän putosi Porvoossa siihen ojaan ja sen jälkeen oikeastaan koko suoritus meni täysin sekaisin. Ja mies oli yltäpäältä ravassa tullessaan maaliin ja se väsymyskin siinä iski. Nyt ei väsymys iske, vaan hän on tehnyt hyvää työtä ja nyt tässä pieni ero siinä Stora Tuuna Helsingin suunnistajilla, että Joakim Svensk varmastikin pistää nyt kaikkia peliin ja yrittää saada siinä mahdollisimman hyvän lähtöaseman. Toki samaa tekee Topi Syrjäläinenkin, mutta se voi olla, että tässä nyt pikkusen jo matka painaa ja jos toisella vähäsen niin kuin alkaa kintereissä tuntua, niin tässä pystyy semmoisen pienen ero jopa tekaisemaan ja mä uskon, että ero kyllä tuonne taakse, se on nyt tässä vääjäämättä kasvanut viime ajat ja on kasvanut edelleen myös tähän rastiin. Metsä on hyvin tyhjää ja kuitenkin mennyt jo kohta 1,5 minuuttia. Gustav Runefors oli tuolla edellisellä väliaikarastilla 1.18 jäljessä ja hän oli tuossa vaiheessa liikkunut kaikkein liukkaammin tuon osuuden 2/3. Onko sitten Farun Tiisvilden paita seuraavaksi odotuksessa tuohon rastille? Aikaero tulee kuitenkin menemään tuonne yli 1.50 ja kyllä tuolta tuommoista tummaa väriä näyttäisi olevan. Ketä siinä on sitten mukana, se nähdään tuota pikaa. Farun Tiisvildellä on iso numero 144 ja kyllä Gustav Runefors, ruotsalaissuunnistaja, vie viestiä. Sitten IKHP Husqvarna ja Göteborgin kakkosjoukkue nyt 2 minuuttia kärjen takana, eli Joshua Dudley vie viestiä Göteborgin kakkosjoukkueessa ja Ossianssonin tilanne tuossa seuran ykköstiimissä oli kyllä tuskaisa ja näytti siltä tuon seurannan mukaan, että eroa tulee koko ajan lisää. Pikkuhiljaa näitä joukkueita nyt tähän tippuu, mutta missään letkoissa ei enää varsinaisesti olla, vaan alkaa varmastikin matka painaa. Hienosti edelleen Ikaalisten nouseva voima on joutunut taas hieman taipumaan, mutta Mikko Knuuttila kuitenkin tekee tasaisen varmaa työtä. Ja tässä nähdään tämä Jerker Lysellin virhe. Tällä vaativalla hiekkakuoppa-alueella aivan rastin lähelle hän pääsee, mutta rasti ei sieltä tule ihan heti vastaan ja ei tule toisellakaan kertaa. Ja on aivan siinä vieressä, mutta ei vaan näe lippua ja hakee ympyrän sisällä. Todella suuri virhe. Kyllä tässä tuo sympatiat olisivat olleet kyllä Lysellin puolella. Hän kävi kyllä niin lähellä rastia, mutta tämän saman koki äsken rastilla leimannut Aleksi Sorsa kevätyön viestissä Viestiliigan avauksesta. Melkein käveli rastilipun yli, mutta ei nähnyt ja siitä usean minuutin virhe nyt. Pyrinnön Sorsa on kakkosjoukkueessa tehnyt hyvää työtä. 3 minuuttia on kärjen takana.
tuossa letkassa myöskin sitten Järla, Attunda, UL Norska sekä UK Linné, eli Milos Nikodimi nyt tuossa 308 kärjen takana näistä pienistä numeroista. Ja kärki lähestyy pikkuhiljaa jo vaihtoa. Tulee tähän viimeiselle väliaikarastille ihan tuota pikaa. Eli siellä jo kuvan oikeassa yläkulmassa kajastelee tämä kiitoradan pää, josta sitten tuo viimeinen rasti löytyy. Ja tuossa tuo toisiksi viimeinen leima. Ja Stora Tuunan johdolla tultiin äsken ja tullaan edelleen. Topi Syrjäläinen on erittäin hyvässä kontaktissa edelleen, eli pystynyt vähän nipistämään siitä edellisestä erosta. Ei ollut kyllä väsymystä miehen kintereissä niin kuin ehkä hieman jo ennakoin. Toki vahvasti tulee tässä edellä Stora Tuuna. Toinen vaihto on käsillään. Joakim Svens tuo viimevuotisen voittajan Stora Tuunan ensimmäisenä vaihtoon lähettää sitten velipojan Jesper Svenskin tuolle kolmannelle osuudelle. Helsingin suunnistajien taktiikka tässä vaiheessa on pitänyt kyllä täydellisesti, erinomainen alku ja nyt tästä sitten Einari Heinaro matkaa tuonne kolmannelle osuudelle ja pikkuhiljaa sitten varmasti pyritään turvaamaan sitä asetelmaa. Sääli on, että Helsingin suunnistajilta Olli Ojanoho puuttuu, Matthew Perrin on poissa ja Tuomas Heikkiläkin sitten ilmeisesti keskittyy nyt jo tuonne sprintti MM-kilpailuihin eikä siinä mielessä ota myöskään minkäänlaista riskiä tai muuta harjoitteluaan tätä Jukolaa varten, kun tuo aivan terävin iskukykyisin joukkue, sitä ei tällä kertaa saatu kasaan. Joo, näin se taisi olla. Vähän yrittää Topi vielä haastaa siinä, mutta kyllä Svenskillä on hyvin voimaa jäljellä ja Stora Tuuna ottaa nyt ykköspaikan sitten tässä vaihdossa, mutta hienot asetelmat on Helsingin suunnistajille jatkaa tätä viestiä riippumatta siitä, että Olli Ojanaho sieltä lopusta puuttuu ja perään on myös sivussa. Tämä on hieno paikka Einari Heinarolle lähtee viemään viestiä. Kuinka suureksi tuo aikaero sitten kasvaa? Se oli tuolla 13,7 kilometrin kohdalla taakse tuo 1.54, kun kärkikaksikko kartaa tuohon karttatelineille. Nuo pienimmät numerot ovat heidän tulosuunnastaan tuolla oikealla puolella. Sieltä tarkasti tuo oman joukkueen karttatelineestä nostamalla. Ja kolmannen osuuden miehet odottavat sitten vaihtopuomilla. Siinä Einari Heinaro. Ja kyllä tuossa semmoista hyökkääjän katsetta on ja mies uhkuu ja puhkuu vähän kuin Mia Niittynen tuossa naisten viestissä lähtiessään ankkuriosuudelle. Ja vierestä sitten Jesper Svensk. Veljeskatraan toisiksi nuorin. Hyväksi matkaseuraksi ja siinä paiskaavat Pitkänyen kuninkaat kättä. Hyvin suoritettu työ takana ja omat joukkueet loistavissa asetelmissa seuraavalle osuudelle. Siinä miehet heti kävi vähän sitä suoritusta läpi ja siellä varmaan oli jotakin tilanteita, mitkä jäi mieleen ja siinä heti purettiin vähän Topi Syrjäläinen ja Joakim Svensk. Molemmat oli tietenkin tosi tyytyväisiä tähän suorittamiseen ja aika mallikastahan se oli läpi tämän osuuden. Topi Syrjäläisellä taisi siinä ihan alkurasteella olla jotakin pieniä ongelmia. Hän jäi melkein minuutin päähän ensimmäisen väliaikaan, mutta sen jälkeen ajoi kärjen kiinni ja ei oikeastaan luopunut enää siitä sitten sen jälkeen. Ja pikkuhiljaa tästä muut joukkueet sitten tippui kyydistä aina enemmän ja enemmän. Ja Iko HP ja Farum myöskin tehneet hyvän osuuden, mutta melkein 2 minuuttia eroa kärkeen. Joakim Svensk, hurdant var det här? Det var kul. Det var en fin Jukkola-sträcka. Lite sällskap i början, framförallt ganska mycket folk ut. Gafflingar, en hel del kom isär ihop igen. Men hela tiden har gått väldigt mycket på säkerhet. Hålla liksom koll. Springa lagom fort. Ligga i men inte bränna allt liksom. Och sen, ja. Vi har talat här om att det är 2 stycken bra nattorienterare. Topi och Joakim som tillsammans har kunnat pusha varandra. Känns det så? Ja, men så är det tycker jag. Det går ju fortare om man är flera. Sen ska jag säga att Topi var otroligt bra. Han går så hårt och bra och jag kände att jag hade inte så mycket att tillägga. Det var bara att koppla på. Jag får köpa en munk till Topi sen. Tacka för hjälpen. Ja, otroligt bra sprunget av honom. Så,
jag säger att han gjorde 90% av jobbet när vi var tillsammans. Det kan jag erkänna. Det var jättebra. Siinä Joakim Svensk antoi kyllä vuolaat kiitokset Topi Syrjäläiselle hyvästä työstä ja kaffit ja munkit siinä lupasi tarjota. Kertoi, että osuus oli todella hieno alku, oli paljonkin juoksijoita ympärillä, hajonnat toimivat ja tokihan tuo loppu, kun he kaksi tulivat, niin se toi myöskin sitten kyllä lisävauhtia. Joo, kiitteli tosi paljon Topi Syrjäläistä, että siellä oli vauhdikas mies vetämässä. Topi Syrjäläinen kuultiin tuossa äsken, että Joakim Svensk ihan oikein kiitteli sinua vauhdinpidosta, mutta harmittaako, ettei yhtään sitten pystynyt Stora Tuuna jäämään enempää taakse? No joo, olisi se ollut hieno tilanne, jos olisi saanut kaikki pudotettua, mutta Joakimi tuli siitä tiukasti mukana ja loppuun vielä vähän kuittasi, tein kyllä tosi tyhmän virheen. Tuli oman rasti kautta ja katoin niinku koodin, mutta en sekannut siinä hetkellä vielä, että oliko se oma, kun olin niin varma, että ei ole vielä. Sitten parikymmentä metriä päästä tarkistaa ihan varmuuden vuoksi, että olisiko se ollut ja olihan se. Ja Joakimi leimasi sen siinä takana ja pääsi vähän karkuun ja livahti toi osuusvoitto, mutta tosi hyvin se meni kuitenkin. No sitä se meni, ja kun viime vuonna meni vähän ojassa rämpimiseksi ja kaatumiseksikin, niin oliko tämä kuinka maukas revanssi? No oli tosi maukas ja vähän tiiumiilastakin jäi hampaakoloa, kun oli just kipeänä siinä ennen, niin nyt sai kyllä semmoisen tosi hyvän vedon, mitä toivo. No niin, nyt HS on tietysti siellä, missä teidän pitikin olla sinun osuutesi jälkeen, mutta me tiedetään, että Mathieu Perään puuttuu Olli Ojanaho. Miten sä arvioisit nyt sitten teidän mahdollisuudet tästä eteenpäin? Kovia jätkiä on elämänsä kunnossa ja kovimmatta säästetty loppuun, niin eiköhän tää ihan hyvin voi vielä mennä. Kyllä mä uskon vahvasti siihen. Hieno homma, kiitos Topi. Kiitos. Mahtoiko siinä Topi Syrjänen viitata velipoika Arttuun, joka ankkurina tänään juoksee, ja Arttuhan otti tuossa keväällä Finspringin voiton, ja siellä on kohtuullisen voipunut pyrinnymies Aleksi Sorsa. Vaihtoi 12, lähetti Topias Helmisen kolmannelle osuudelle 3,46 € kärkeen, ja tuossa haastattelun aikana siis myöskin Göteborgin kakkonen, Turun metsänkävijät Järla, Nouski, UK Linneua, Norske, Attunda, UK vaihto. Nyt tulee niin sanottu pääletka, jos sellaista voi sanoa, että tässä noin 5 minuuttia kärjen jälkeen. Tässä on useita hyviä joukkoita, muun muassa Kalevan Rasti, Tampereen Pyrintö. Iso porukka, varmaan 20 joukkuetta. On kasaantunut tässä ihan osuuden loppumetreillä ja lähtee nyt sitten takaa jo. Siinä muuten Kalevan Rastin ykkönen ohitti sittenkin Kalevan Rasti kakkosen, ja nyt järjestys on siis se, että ykkönen johtaa, mutta samassa porukassa ollaan. Topi, en ole ihan varma, lasketteliko Topi Syrjäläinen luikuria, kun sanoi, että parhaat on säästetty loppuun. Kyllä jotenkin semmoinen tuntuma ainakin tästä hänen juoksustaan jäi, että paha siitä joukkueesta on kenenkään enää paremmaksi pistää, että oli sen verran kova veto. Kyllähän se oli hieno veto, ja tuossa tuo iso letka sitä veti Akseli Virtanen Turun metsänkävijöiden kakkosesta, ja siihen sitten otettiin kyytiin Jerker Lysel, Hagaby, lisäksi Tullinge, UK, Koore, Paimion Rasti, Kalevan Rasti, ykkönen, Halden, Brahe, Valkeusken, Haka, Kolmorden, NTNY, Nydalen. Se Göteborgin ykkösjoukkue Filip Ossiansson taipui lopulta 6 minuutin päähän. Hän jaksoi tuon 2/3, mutta sitten viimeinen vitonen oli liikaa, ja ero on kyllä raju. 6 minuuttia on tässä kohtaa paljon. Se on tosi paljon, se on yhtä paljon myös Kalevan Rastille ja Pyrinnölle. Ei mikään kaikkein helpoin tehtävä nyt lähteä ajamaan takaa. Vielä on tuo pitkä 13 kilometrin yöosuus jäljellä ennen kuin siirrytään sitten näille tämän viestin lyhimmille osuuksille, 4. ja 5. Stora Tuunan johdolla tultiin toisessa vaihdossa. Joakim Svensk vei viestiä, mutta upeasti vanavedessä Helsingin suunnistajien Topi Syrjäläinen toi viestiä, ja sen verran tässä nyt voidaan tietysti Topia lohduttaa, että hän oli kuitenkin tähän mennessä vaihtoon saapuneesta tuon osuuden nopein.
3,5 minuuttia kärjestä. Ensin Metsänkävijät, sitten Järla, Ikaisten Nouseva Voima, UK, Linneo, Norska ja niin edelleen. Sieltä sitten tuota listaa mennään eteenpäin. Ja seuraavalta sivulta löytyy sitten muun muassa Tampereen Pyrintö. Sieltä 29 Severi Kymäläinen 605 on Pyrinnön ero kärkeä ja IFK Göteborg tosiaan, kuten todettua, romahti sijalle 25. Siellä KV siellä 31. Ikallisten Nouseva Voima edelleenkin kyllä hyvissä asemissa toisen osuuden jälkeen suomalaisjoukkueesta. Mikko Knuuttila, totesit mulle kuitenkin, että haluaisit ehkä kuitenkin tuossa tarkistaa ennen kuin annat kommentteja. Onko epäilystä, että jotain on tapahtunut? Ei ole mitään epäilystä. Että aina katon, että vilkahti kyllä ja koorit, mutta se onko... Ikinä ei voi olla ihan varma, jos jotain mutta ihan varmasti kaikki on hyvin. Ootko tyytyväinen, kuinka hyvin rastit tänään löytyi? Joo, rastit löytyi ihan hyvin, että ihan niin kuin muutama puolen minuutin virhe, että oli, mutta ehkä fyysinen virhe oli vähän liian tiukilla normaaliin nähden, että varmaan tuosta päiväkodista tuli lapsukaiselta pieni flunssa tuossa jokunen viikko sitten, niin se ehkä vei parhaan terän, mutta onneksi näköjään ihan hyvin meni kuitenkin. No tämä oli niin sanotusti se pitkä yö nyt. Syrjäläinen eli HS ja Sture Tuunakin pikkasen karussa, 3.30 teillä eroa, mutta teidän tämä seuraavat 5 osuutta, niin mitä arviota, miten tästä vielä Ikallinen nousee? Meillä on siellä pelkkiä kovakuntoisia ja taitavia miehiä ja parhaat miehet vielä ihan niin kuin lopussa. Että se on hieno tilanne, että saadaan ne laittaa sinne, eikä tarvitse uhrata tässä alussa. Ja koitetaan pedata heille sellainen paikka, että voidaan taistella ihan parhaista sijoitusta, mitä Nouski tällä vuosituhannella on pystynyt tekemään. Että se on tavoite, että tähän ollaan tähdätty. Se on hieno lupaus, jäädään katsomaan, miten se toteutuu. Kiitos Mikko. Kiitos. Mikko Knuuttila onnistui hyvin omalla osuudellaan ja Ikaisten Nouseva Voima on sellaisessa paikassa, mitä he varmasti toivoivat. Viimeiset pari kertaa on mennyt vähän pieleen tuo yö ja sitten ollaan oltu niin kaukana, ettei ole ollut enää mahdollisuutta. Kolmas osuus tänään mittaa tuo reilu 13 kilometriä ja sinne arvioitu aika nopeammalle tuollainen tuntia 8 minuuttia. Tälläkin osulla nousu ainoastaan 140 metriä, eli hyvin tasaisissa merkeissä jatketaan. Kärjen takana Jukolan Viestissä on monenlaisia joukkueita ja seuraavaksi tutustutaankin sitten Suunnattomat suksijat joukkueeseen ja heidän tilanteeseensa tässä kohtaa. Täytyy sanoa, että nyt löytyi kova kaveri Raumalta, Pekka Tiira. Ensimmäinen osuus aikaan tunti 51, mutta se ei ole tässä se juttu. Sulla on vielä ilmeisesti 3 osuutta tulossa. Mistä oikein on kyse? No joo, tämmönen hullu päähänpistö tuli tuossa Rovaniemellä, kun pari osuutta meni ja oli sen olon, että näitä voisi enemmänkin juosta. Sitten kaverin kanssa ruvettiin miettimään, että voidaanko kahdestaan juosta ja mietittiin hetki, että kyllä se varmaan mahdollista on. Niin Mynämällä mentiin jo eka kerran ja nyt toisen kerran. Niin tuolla on Liisi tällä hetkellä osuudella. Kerro vielä, että mikä juttu tässä oikein, että te kahdestaan vedätte nämä kaikki 7 osuutta? No semmoinen oma hulluus ja aina vähän ollut tämmöinen koittaa hakea omia rajoja ja tämä on nyt yksi tapa, että milloin hiihdetään 24 tuntia ja nyt suunnistetaan vähän pidempään. No miltä tuo suunnistaminen oikein tuntuu? No ihan, eka osuus ihan hyvä. Tässä on tietysti se, että monesti ei niinkään matkatapaava vauhti, mutta kun nyt täytyy vähän vauhtiakin pitää, niin mutta pikkasen piti säästellä, että jaksaa vielä 3 osuutta. Että ei voi ihan täysillä mennä. Niin vähän säästellen pitää mennä ja sitten mikä sun taktiikka tavallaan sitten ole seuraaville osuuksille, kun sä tiedät, että tässä tulee kuitenkin juoksukilometrejä aika paljon, jos pääset vetää ne 3 osuutta vielä? Joo, se on varmaan noin 60 kilsaa tuolla suossa ja mettässä rämpimistä ja osa vielä pimeässä, niin on siinä hiukan työsarkaa, mutta joo, pahat paikat mennään järjellä ja sitten kun tulee tiepätkää, niin sitten annetaan vähän, pistetään reisi punaiseksi niin sanotusti. Kerro nyt vielä, että miten sä palaudut tässä. Onko sulla joku hieroja täällä mukana? Ei. Vedät sä urheilujuomaa vai mitä sä tässä, miten sä jaksat tämän? No laitetaan energiakoneeseen ja toivotaan, ettei lopussa tule kramppeja. Että ne on ne, mitä sitten
voi olla niin, että mikä aiheuttaa ongelmia, niin ne krampit, mutta sitten nilkutellaan. Kuule Pekka, mä toivotan sulle vilpittömästi onnea tämän päivän haasteeseen. Sulla on vielä monta tuntia tulossa, niin siellä on sun teltta, niin sinne vaan lepäämään. Kiitos paljon. Ei mitään, kiitoksia. Ja kovaa kyytiä painaa kärki tuolla maastossa. Kyllä nyt on Jesper Svenskillä aikamoinen tahti, mutta hyvin vastaa Helsingin suunnisteen Einari Heinaro tuossa taustalla. Koko ajan on karttakontakti ja miehet etenevät nyt yhtä jalkaa tuosta taimikon läpi. Ja vauhti on hieman erilaista kuin selostajalla tuolla maastokeikalla ja tästä sitten hieman väljempään metsään. Ollaan kolmannen osuuden alkutaipaleella ja kyllä vauhti on sellainen, että on 13 kilometriä on kokonaismitta, niin kyllä nyt on kyytiä. Erittäin väkevää on nyt tämä Jesper Svenskin meno ja Einari Heinaro, niin kuin näkyy, niin joutuu kyllä tekemään ihan tosissaan töitä siinä, että säilyttää kontaktin johdossa menevän Stora Tunaan. Vaikea uskoa, että sieltä takaa kukaan ihan kauhean paljon kovempaa tulisi, vaikka esimerkiksi UL Norskalla siellä Daniel Hupman muutaman minuutin päässä takana onkin, mutta nyt on kyllä Stora Tunalla todella väkevä veto päällä. Ja hieman tuntuu siltä, että siinä kyllä pikkusen tuo ero koko ajan suurenee. Ja nythän Heinaron ei kannata toki lähteä hulluttelemaan myöskään, vaikka tuossa mieli tekisi mennä. Mutta jos mittari alkaa käymään liian varhain, liian punaisella, niin saattaa tapahtua sama kuin Ossianssonilla ja sitten tummutaan tyystin. Tässä nähdään tämä osuuden alku, eli tulee tämä 3 osuuden hajonta täyteen, niin kuin nähdään ABC-hajonnat siinä. Molemmilla näillä kärkijoukkueilla on sama hajonta. Käyvät siinä sujuvasti leimaamassa B-rastilla ja jatkavat kohti kakkosrastia. Ja niin kuin nähtiin, niin vauhti oli kyllä ihan tapissa. Jukolan kylä ei suinkaan nuku, vaikka kello lähestyy kello 2. Siellä tuo asuntoautojen rivistö, telttojen ryhmä, siellä eletään omaa elämää, seurataan kilpailua, valmistaudutaan omaan osuuteen ja täältä sitten takaryhmä ja Hupman ottaa kiertovalinnan A-hajonnalla. Ottaa sen sujuvasti ja jatkaa kohti omaansa ja myös Uko Linellä näyttää olevan aika hyvä alku tässä meneillään. Sujuvasti otti tuon B-hajonnan, näytti etenevän aika suoraan myös omalle kakkosrastille ja siellä Nouski ja Tume menevät tätä C-hajontaa. Daniel Hupman UL Norska jatkaa tuonne A-rastille vielä, mikä on tuolla seuraavan mäen päällä, eli ylittää ojan siinä matkalla kohti A-rastia. Lähestytään tuota Väliekarastia rantaa ja tuossa kartalla tuo hassun näköinen alue, tuollainen louhos. Tuo nimeltään Pakkaskallio ja tuo louhos on sellainen, josta on louhittu aikanaan kallioainesta tämän Kiitotien pohjaksi ja tarkoitus oli myöskin tehdä lentokonesuojia, mutta lopulta tuo kiviaines todettiin niin rikkonaiseksi, että tuota luolastoa ei saatu rakennettua ja näin ollen sitten tuolla on tuollainen vedellä täyttynyt kallioalue, jolla ei oikein mitään käyttöä lopulta sitten ollut. Ei ollut käyttöä muuta kuin Jukolan viestissä sitten reitinvalinta esteenä siinä, mutta taitaa olla näistä kärkijoukkoista vain KV Timo Silt, joka on tuon louhoksen oikealta tähän mennessä kiertänyt. Kyllä, juuri näin. Ja tuota rantarastia sitten lähestytään 3. kerran tämän kilpailun aikana. Ja kyllä tuo askel, joka tuossa vie matkaa eteenpäin, on todella väkevä, kuten todettua. Stora Tuna kärkipaikalla jo tässä vaiheessa näyttäisi siltä, että kyllä Einari Heinaro tuosta takaa on pudonnut jonkun verran ja itse totean kyllä sen, että on myöskin viisautta se, että ei lähde yltiöpäiseen hyökkäykseen. Eikka tekee tässä nyt omaa työtä ja se on myöskin Helsingin suunnistajien etu, koska nyt tällä hetkellä kärjessä menee tämän osuuden kovin mies ainakin tässä vaiheessa ja tuo vauhti mitä on nähty, niin se on ollut kyllä huimaa. Kovalla itseluottamuksella on lähtenyt Svensk liikkeelle, luottaa siihen, että pystyy pitämään tuota vauhtia. Eikä Heinaro, me nähtiin siitä vähän sitä kehonkielestä jo, että oli niin kuin aika maksimeilla mentiin siinä Svenskin perässä ja niin kuin sanoit, niin ehkä hieman parempi on tyytyä kuitenkin tuohon omaan vauhtiin, että siellä on vaativaa suunnistusta tulossa ja jos on ihan vetänyt koneen punaiselle, niin ei se ainakaan helpota sitä suunnistustehtävää ja kohtuullisen pitkä matkakin kuitenkin tällä osuudella 13 kilometriä, niin se on parempi, että sen pystyy tasaisesti vetämään loppuun eikä kuormita itseään ihan
liikaa tässä alkuvaiheessa, mutta eihän tuo ero mikään suuren suuri ollut, se oli 15 sekuntia ja voi olla, että HS vielä tavoittaakin Stora Tuna jossain kohtaa. Sitten tämä pääjoukko tulee täällä takana, on tässä vaiheessa jakautunut 2 eri valinnalle. Linné, Turun Metsänkävijät ja Göteborgin kakkosjoukkue tuolla vähän ylempänä, lähempänä tuota louhosaluetta ja sitten Nouskin johdolla tullaan tuolta vasemmalta kauempaa. Ikaalisten nouseva voima on varmasti sellainen joukkue, jolla täällä tavoitteet on korkealla, koska nämä ovat heille hieman ehkä sellaisia kotimaastoja. Ikaalinen ei ole kuitenkaan varsin kaukana tästä, vaikka kuuluu tuonne Pirkanmaan ja Satakunnan rajamaille. Mutta nämä maastotyypit siellä päin ovat kohtuullisen samanlaisia. Aavistuksen verran samaa tyyppiä sieltä löytyy. Ja Nouski on kyllä leirittänyt täällä Pohjanmaalla jonkin verrankin ja on hyvin sinut varmasti tämän maastotyypin kanssa. Ja tuossa on aika hyvä porukka tässä takaa jo ryhmässä. Siellä muun muassa Uko Linné-Vieskivie ja Rasmus Andersson on hyvin kokenut yösuunnistaja ja meriittilistalta löytyy myös yksi Tiumilan legendaarisen pitkän yön karkaaminen ja se taisi olla muistaakseni vielä aika reilukin ero, minkä hän pystyi takaa ja silloin tekemään. Ja on ollut ihan hyvässä kunnossa tässä keväällä, että uskon, että Andersson on tällä osuudella ihan kova nimi ja hyvä mies olla samassa porukassa. Ja taisi viime vuonna Porvoo Jukolassa olla 3. osuuden nopeimpia, ellei jopa nopein. Aikaero on kohta kuitenkin täyteen 3 minuuttia ja kun katsotaan tuota vaihdon tilannetta, Ikaisten nouseva voima vaihtoi 3.30 kärjen takana. Uko Linné, Uwe Norska siinä samassa, eli tämä on nyt sen ison letkan kärki ja kuinka paljon tuo letka sitten on hajonnut. Samalla siellä pienessä kuvassa sitten ollaan Stora Tunan kyydissä ja nytkö tulee sitten seuraava suunnistaja. Kyllä IKHP Husqvarna 3.22 on ero kärkeen, eli Juar Hertin. Hän lähti vajaat 2 minuuttia kärjen takaa matkaan ja on pystynyt tuon sijoituksensa säilyttämään, mutta aika eroa on tullut kyllä tuplaten lisää. Sitten Farun Tiisvild, joka lähti samaan aikaan, Marius Ödum. Nyt 3.37 ja kuinka pian sitten tulee tuo niin sanottu pääryhmä. Mutta kyllä hekin ovat jääneet lisää, eikä se mikään ihme ole, kun on nähty tuota Svenskin askelta kuvissa, niin siinä on sellaista iskua tällä hetkellä, että eivät taida muut siihen pystyä. Joo, aika paljonkin on itse asiassa ero kasvanut siinä. Nouski oli 3,5 minuuttia, Uko Linné 3.33 ja Uwe Norska 3.40 ja nyt leimaa Daniel Hupman siinä yhdessä Rasmus Anderssonin kanssa 4.19 erokärki. Siinä on hyvä kaksikko ja toki siinä olisi suonut olevan myöskin suomalaisjoukkueita, koska nyt sinne saadaan Ikaalisten nousea voiman Joona Huila. Huila on nyt kyllä kovassa kyydissä tässä. 4.33 erokärkeä Göteborgin kakkosjoukkueen Sebastian Daland siinä perässä ja Turun Metsänkävijöiden Fritzi Spektors. Hänellä kauden avaus kevätyöviestissä oli aika synkkä. Yöosuudella tuli ankkurina valtavia virheitä ja se kilpailu silloin päättyi muiden juhliin. Missä ovat sitten muut? Tuossa yhtä aikaa kuitenkin sitten lähti muun muassa Pyrinnön kakkosjoukko ja sitten tosiaan tuo iso ryhmä oli tuon vajaan 6 kärjestä ja siellä sitten odotuksessa Kalevan Rastia, Tampereen Pyrintöä ja niin edelleen. Nyt tulee Attunda sekä Järla. Noin 5.20 on ero kärkeen. 11 joukkuetta on käynyt ja Tampereen Pyrinnön kakkosen Topias Helminen nyt olisi ehkä sellainen, jota tuohon vielä odoteltaisiin ennen tuota isoa ryhmää, mutta ei ole nyt Helmistä näkynyt tässä vaiheessa. Raipe ei ole vielä saanut lättysyöttöä paikalleen ja olisi tuossa leimannut. Heinaro painelee sitten tuota polkuuraa tuolla vauhdikkaasti tällä hetkellä pikkukuvassa omalla taipaleella, eikä on ollut jo tovin tuolta Väliekan Rastilta matkalla. Nyt alkaisi olemaan aika sen
isomman porukan saapua tähän väliaikarastille, jos ero kärkeen olisi pysynyt suurin piirtein samana, mutta niin kuin nähtiin jo äsken, niin tämä Line ja Norska Nouski myös olivat jääneet jonkin verran svenskille. Eli ehkä tämä trendi on kuitenkin se, että kaikki taka-ajat vääjäämättä jäävät hieman lisää kärkeä. Topias Helminen ja Tampereen Pyryn kakkosjoukkue käynyt tuossa rastilla ja nyt tuolla sillalla on sen verran paljon valoja, että olisiko sieltä nyt tulossa sitten se ison ryhmän kärki. Näyttää olevan nyt ruuhkaa tosiaan sillalla, että totta kai siellä nyt on edellisten osuuksienkin viestiviä, mutta vähän kovemman vauhtisia lamppuja tuossa nyt näkyy. Kyllä, nyt tullaan todennäköisesti nyt tässä on useita suomalaisjoukkueita myös. Ja kuka siitä ensimmäisenä tulee? Tampereen Pyrintö noussut nyt sijalle 13 ja Florian Hovald, kokenut sveitsiläinen vie siellä viestiä, Breda Ryds, Hagaby ja sitten Kalevan Rasti ja UK Kolmode. Eli hyvin ovat nyt sekä Hovald että Maxim Roturière tuossa pääryhmässä nostaneet osakkeitaan tuonne aivan kärkipaikoille. KV käy siinä myöskin siellä 19, Alexander Kratov vie viestiä ja suomalaisjoukkueesta Valkeakosken Haka 20. toisena 7.19 ero kärkeen, Rauliaho vie siellä viestiä, Kalevarastin kakkosjoukkue siellä 25 ja Paimion Rasti 26, ero 7.35 ja myöskin IF Prahe siihen mukaan tuossa suomalaiskolmikko sijoilla 25-27. Kyllä hieman sydäntä lämmittää tuo Hakan menestys kuitenkin, sen verran pitkään tuli itsekin tuossa seurassa juostua ja suunnistusopit sieltä ammennettua, että tämä on hienoa katsottavaa. Tässä tilanne kolmannella osuudella ensimmäisellä väliaikarastilla 4 kilometrin kohdalla. Kärkikaksikko Stora Tuna Helsingin suunnistajat 16 sekunnin sisällä, sitten reilu 3 minuuttia IKHP Husqvarna, Farun Tiisvilde, UN Norska, UK Line, suomalaisista kympin joukossa 7. ikäisten Nouseva Voima ja 9. Turun Metsän kävijät. Ero kärkee tuo 4,5 minuuttia. Tältä sivulta sitten Tampereen Pyrinnön kakkonen siellä 12. Pyrinnön ykkösjoukkue heti perässä. Kalevarasti siellä 16 ja KV siellä 19. Ero kärkee tuo reilu 7 minuuttia. Kun tosiaan 4 kilometriä on nyt taivallettu ja tuossa rantarastilla käyty ja tätä kolmatta osuutta kaiken kaikkiaan siis mittaa on tuo reilu 13 kilometriä eli vielä 9 kilometriä jäljellä. Nyt mennään todella Jukolan viestin yöosuuksia, mutta myös paljon muuta jännitettävää. Suunnistusrintamalla on tänäkin kesänä ja syksynä. Siellä tulee MM-kisat ja sitten EM-kisat ja sitten maailmankappia Kuopiossa ja ne edeltää tietenkin sitten Kuopion ensi kesän vuonna 2025 olevia MM-kisoja. Tervetuloa studioon liiton huippu-urheilupäällikkö Petteri Kähäri ja sitten Sakari Hyvönen pääsihteeri noista Kuopion kisoista. Sakari, kerro vaikka ensin sinä, että minkälaisessa vaiheessa mennään nyt MM-kisavalmisteluissa ja minkälaiset MM-kisat tullaan näkemään sitten vuoden päästä Kuopiossa? No meillähän on ollut käynnissä tässä tällainen 3-vuotinen projekti, eli olemme tiellä kohti MM-kisoja. Aloitettiin vuonna 2023, meillä oli VR-kisat ja viestiliiga. Nyt on tänä syyskuussa on sitten maailmankupin kisat ja sitten on ne MM-kisat tulossa. Ja aikataulussa mennään kyllä suunnitelman mukaan täydellisesti niiden suhteen. Et nyt tällä hetkellä on julkistettu maastot ja areenat, ne on tiedossa missä ne on ja huippukisat on odotettavissa ihan varmasti. Saavutettavuus areenoille on huippu. Minkälaista maastoa siellä tulee noin karkeasti olemaan? Karsintamaasto on ehkä hieman karkeampaa suunnistusta, kun se on siellä Tahkolla, joka on erittäin korkeuskäyräpitoista, sanoisinko näin kauniisti. Ja sitten Neulamäki, Neulaniemen alue, niin siellä on monenlaista maastotyyppiä. Siellä on erittäin pienipiirteistä ja on myös semmoista hyviä reitinvalintavälejä sekä pienille että vähän pidemmille rastiväleille tarjolla. Ja viesti taas on sitten on Puijolla ja siellä on taas voi olla semmoista hyvin ehkä etelä-eurooppalaista, vähän tyhjää rinnettä ja sitten on pienipiirteistä maastoa. Korkeuskäyrää riittää sielläkin, eli erittäin haastavat suunnistuskilpailut tulee meillä olemaan. Petteri Kähäri, miten tärkeää maajoukkuesuunnistajille on se, että tuollaiset isot tärkeät arvokisat saadaan sitten käydä
kotimaassa välillä kotiyleisö edessä. Miten paljon maajoukkuesuunnistajat odottavat näitä kisoja? No, totta kai se on tärkeää ja nämä nyt on omien laskujen mukaan 5. kotikisat, että Fiskars 66 ja Tampere 79 ja 2001 ja Vuokatti 2013 ja nyt sitten niistä on se 11 vuotta tai 12 vuotta tulee aikaa sitten, kun ensi vuonna on Kuopiossa kisat ja tietysti siinä ehtii parikin huippu-urheilija sukupolvea tosiaan, jos miettii vaikka Vuokatista nyt tänne Kuopioon, niin monella ei ole sitä mahdollisuutta edes päästä kotikisoissa juoksemaan ja kyllä tietysti tämä on hieno mahdollisuus meidän tämänhetkisille huippuille. Tuleeko menestystä? Onko huiput sellaisessa iskussa, että vuodessa ollaan mitalikunnossa? No tällä hetkellä meillä on varsin hyvä tilanne esimerkiksi miesten puolella ja naisissakin ei ehkä ihan olla sillä samalla tasolla, millä meidän kärkimiehet on, mutta vuodessa ehtii tehdä kestävyysurheilussakin kuitenkin paljon ja meillä on varmasti esimerkiksi naisten puolella on kokeneita urheilijoita, jotka on useita MM-kisoja käyneet ja varmasti pistävät kaikki kortit peliin sitten kotikisoihin, että varmasti tulee mielenkiintoiset kisat. Menestystä en lupaa, mutta uskon siihen. Jäädään odottamaan niitä ja tietenkin kesän arvokisoja. Niitä voidaan sitten seurata myöskin Ylen kanavilla. Jukola viesti etenee 3. osuudella. Olemme nähneet tuon ensimmäisen väliaikarasti 4 kilometrin kohdalla ja tässä päästään sitten kesäyöhön. Heinaru kyyrissä Helsingin suunnistajat tällä hetkellä kilpailussa kakkossijalla. Siinä luetaan jo seuraavia välejä eteenpäin ja jälleen tämmöinen tiesiirtymä kohti seuraavaa metsäaluetta. Ominaispiirteinä tälle kilpailulle, että vaihdetaan maastoalueelta toiselle. Siinä Heinaru teki yksin matkaa. Stora Tuna ilmeisesti hieman siellä edellä menee. Ei näkynyt lampunvalokeilaa ainakaan ihan välittömästi tuolla edessä. Lähestymme 6,8 kilometrin kohtaa Häjyrastille. Odotamme kärkeä ja Stora Tunahan se todennäköisimmin on tuossa tuo tilanne tuolta 4 kilometrin kohdalta. Ja ehkä se mielenkiintoinen asia on se, että jos Stora Tuna kärjessä leimaa, niin kuinka suuri tuo ero sitten on Helsingin suunnistajiin. Siinä vielä edellisen osuuden kilpailijat taittavat taivalta. Kävelyvauhdilla mennään. Vaikka nousut eivät ole isoja, niin tässä vaiheessa jo varmasti vähän jaloissa painaa. Joo, kiireen tuntua siinä askelluksessa ei ole, mutta vääjäämättömästi tietysti yritän toteuttaa se oma osuus mahdollisimman tarkasti ilman lisämetrejä. Varmasti vauhtiero Stora Tunaan on melko suuri ja tullaan tässä erottamaan, että milloin Jesper Svensk rastille tulee. Sieltä vilahti kumpareen takaa juuri ja on hetken kuluttua tuolla rastipukilla juuri nyt ja siitä leima tarkistaa myöskin, että se leima tulikortti vilkahtelee. Toki suunnistajilla on tuossa Emit-kortissa myös sitten tuo tarkistuspahvi, johon tuo reikäkuvio painautuu, jos jostain syystä elektronisen leiman ongelma on, niin tuosta tarkistuspahvista sitten löydetään tuo jälki. Ja kyllä tuota eroa nyt tulee koko ajan lisää, näin se oli arvattavissakin tuolla edellisellä rastilla. Näköyhteys vielä oli, tai edellisellä väliaikarastilla, mutta nyt Heinaroa ei vielä näy tähän rastipisteelle ja taitaa mennä tuonne lähemmäksi minuuttia nyt ero väkisinkin. Tuolta kuvan vasemmasta reunasta Helsingin suunnistajien paitaa varmasti odotetaan. Pelottavasti näyttää siltä, että Stora Tuna on nyt karkaamassa tässä 3. osuudella ja se on kyllä kaikille muille aika huono uutinen, etenkin kun tuolla takana sitten ehkä ne kovimmat uhkaajat vielä ovat kyllä turhan kaukana näin suomalaisittain kuin ajatellaan. Tämähän oli kyllä se ennakkoasetelma, jota pohjustittekin, että
Kyllä nämä ulkomaalaiset tähän kisaan lähtevät suurimpina suosikkeina. Siinä nyt Heinaro, minuutti 30 on tuo ero, eli 2,8 kilometrin matkalla sitten minuutti 15 noin sitä eroa tuli lisää. Ihan hyvää työtä Heinaro on tässä tehnyt, mutta väistämättä vaan se vauhtiero on jonkin näköinen kärjessä menevään Jesper Svenskin, niin kuin tässäkin kuvassa nähdään, niin hyvin määrätietoista, erittäin vauhdikasta etenemistä koko ajan. Katsoo varmastikin kompassia siinä ja pitää hyvän suunnan. Havainnoi maastoa, ei pelkästään edestä, myös hieman rekisteröi sieltä sivulta asioita ja pitää tällä tapaa itsensä siinä purpeilla viivalla, eli etenee mahdollisimman suoraan. Hakien totta kai tästä näkökentästä koko ajan sitä mahdollisimman juostavaa alustaa, ettei töytää suopursujen sekaan, jos soiden laidoilla juoksee. Tuollaista pientä uraa tuossa näyttäisi olevan syntynyt, mutta kyllä tarkka tuo karttakontakti on ja laakeitahan nämä mäkialueet ovat, kuten tässäkin nähdään, eli ei sellaisia mäkimuotoja kuin vaikka vuosi sitten Porvoossa, vaan hyvin laakeata, matalaa, yksittäisiä kohoumia ja ehkä tuollaiset kivet ovat sitten sellaisia kohteita, joita tuolta maastosta voi erottaa. Ja silloin kun ne on yksittäisiä ja harvassa siellä, niin kivetkin on hyviä kartanlukukohteita ja ne on syytä rekisteröidä. Niin kuin äsken nähtiin, niin rastipiste oli kumpare ja pukki oli siellä kumpareen takana, eli se ei näy kovin kauas. Sun pitää kiivetä siihen kumpareen päälle, eli suunnistaa niin sanotusti rastipisteelle asti ja sen jälkeen se rastipukki sieltä kyllä tulee ja lippu. Kyllä tuo Svenskin suoritus oli aivan kuin oppikirjasta. Siinä ei käytännössä vauhti hidastunut laisinkaan ja tuo viivakin sen kertoo. Tuo tyhjän alueen ylitys aivan oikeassa suunnassa ja suoraan lipulle kuin se kuuluisa telkkäpön. Hyvin toteuttaa myös Einari Heinaro tässä omaa hajontaansa ilman ongelmia. Vauhtiero vaan on jonkun näköinen tuonne Stora Tunaan, mutta taaksehan ero on sitten taas Einari Heinarosta aika suuri, eli sikäli aika turvallinen asema Helsingin suunnistajilla tässä viestin kakkosena tällä hetkellä. Stora Tunan käynnistä tuolla edellisellä väliaikarastilla on nyt kulunut reilut 4 minuuttia ja tuolla ykkösväliajassahan IKHP Husqvarna sekä Farun Tiisvilde olivat tuollaisen noin 3,5 minuuttia järjessä. UL Norska, UK Linee kaksikko tuon 4.20 ja siinä välittömässä tuntumassa oli myöskin Ikallisten nousua voiman Joona Huila. Eli kyllä tuokin aikaero sitten suurenee koko ajan ja se vain alleviivaa sitä, että Jesper Svensk on lähtenyt tälle kolmannelle osuudelle kyllä sillä mielellä, että karistaa muut jaloistaan ja on tehnyt sen kyllä todella tyylikkäästi tässä vaiheessa. Ero alkaa olla jo 5 minuuttia eikä kolmatta joukkuetta vielä ole saatu tuonne rastille. Edellisen osuuden viestinviejiä siinä leimaa. Aika isoksi nyt repsahtaa tämä ero ja se on tietysti Stora Tunan ja miksei myös Helsingin suunnistajien kannalta erittäin hyvä asia, että jo näin aikaisessa vaiheessa viestiä, niin kohtuullisen merkittävätkin erot taaksepäin. Se kuvaa vaan sitä, että nämä joukkueet tässä edellä, niin heillä on ollut kyllä tosi vahva tämä alku ja toi oli hyvin merkittävä tuo Topi Syrjäläisen ja Joakim Svenskin vahva veto toisella osuudella. Nyt kuuluu vähän raskaampaa hengitystä sieltä taustalta ja kyllä sieltä sukeltavat nyt numero 2 UK Linee sekä Ikallisten nouseva voima. Hyvin tulee siinä Joona Huila Rasmus Anderssonin perässä. Daniel Hubman UL Norska oli edellisellä väliaikarastilla heidän kanssaan, mutta hän ei ole tässä rastilla vielä leimannut. IKHP Husqvarna myöskin tuossa mukana. Joar Herttiin, Farun Tiisvilde, tanskalaisjoukkue käy siinä, Marius Ödum. Samoin Turun metsänkävelijän Fritzi Spektors 6.09.
Eli käytännössä vielä tuollainen näkötuntuma saattaa olla. Toki tuossa välissä on näitä edellisen osuuden viestinviejien lamppuja myöskin, mutta todellakin Hupmannia ei näy. Missä on OL Norska? Maailmanmestari jo reilut 40 Hupman, joka vielä vain kinkesi itsensä myöskin tuonne Sveitsin maailmancup-joukkueeseen sprinttimatkoilla. Siinä vaaleat suunnistusvaatteita, tuo oranssi väri tunnistetta, mutta 6.51 ja nyt Hupmanilla kyllä heikompi jakso selvästi tuossa kohtaa. Tässä Einari Heinaro leimaa rastilla ja jatkaa määrätietoisesti eteenpäin. Nähdään tässä, että siellä on sitä suopurtsua, mutta on myöskin huraa Heinaron alla. Katso siinä vähän taaksepäin, että kuka sieltä tulee, mutta se on vaan kameramies, ei tässä mitään hätää. Jatkaa vaan hyvää työtä eteenpäin. Tähän mennessä Heinaron suorituksessa ei ole hirveästi moitittavaa, että siellä edellä vaan Jesper Svensk kulkee piirun verran kovempaa koko ajan. Yleensä siinä vaiheessa, kun kamera tuolla takana on, niin tilanne on varsin hyvä. Helsingin suunnistajat jatkaa tässä viestissä vahvasti eteenpäin edelleen. Ja ollaan tällä hienolla kallioalueella, josta saamme nyt hyvää kuvaa aamun jo ehkä sarastaessa. Nähtiin juuri, että pikkuhiljaa nämä alueet, mitkä vielä edellisellä osuudella oli aika pimeitä, niin nyt alkoi jo vähän siellä vaalenemaan, että vähän helpottaa suunnistus, kun valo lisääntyy. Nyt on sitten Joona Huilalla tarkka paikka, nimittäin Rasmus Anderssonilla on eri hajonta. Hänellä on tuo I ja siinä on Huilalla käynyt vähän vanhan aikaan, eli hän on mennyt Anderssonin mukana tuolle I-hajonnalle, on saanut sen jälkeen kyllä korjattua tuonne Jille, mutta tuo koukku on juuri sellainen, mitä ratamestari varmasti toivoo, koska tuosta sitten linkki katkeaa helposti Aisa-pariin ja nyt Andersson, kun tuolta I-hajonnan kautta ei toki toteuta sitä ehkä aivan optimaalisesti tällä hetkellä, niin todennäköisesti karkaa. Huila joutuu käymään tuolla omalla 12 rastillaan aivan tuolla itäreunassa ylittämään tuo soistuva ja sitten jyrkänteen kautta kohti 13, joka on tuolla mäen korkeimmalla kohdalla. Tuossa Rasmus Andersson ei ihan optimaalisesti kyllä lähtenyt tuota omaa väliä toteuttamaan, että pieni virhe siinä alussa, mutta otti kyllä rastin hyvin. Nähdään tuolla ylhäällä Stora Tuna tekee edelleen hienoa työtä ja kun GPS:ssä on 2 minuutin häntä, niin se ero Helsingin suunnistajiin on jo reippaasti yli 2 minuuttia. Voi olla, että tuossa rastilla 16, kun meillä on seuraava kuvausrasti, niin se on jo sellainen 3 minuuttia. On kyllä väkevää työtä tällä hetkellä Jesper Svenskiltä, ei voi muuta sanoa. Erot repeävät tuonne taakse ja kyllä vauhti on kerrassaan huimaa ja tuolta rastilta 16 kohta sitten jo väliaika. Juurikin tässä tullaan kuin tilauksesta. Ja siinä Stora Tuna ottaa leiman tuosta rastilta. Ja tämä rasti oli tuo Taimi-rasti nimenomaisesti kyllä. Ja oliko näin, että se oli 8,5 kilometrin kohdalta. Tässä tarkistelen hieman tuolta vielä papereita ja katsotaan sitten mikä tuo aikaero. Kyllä nyt tuohon päivittyy tuo myöskin tuo Stora Tunan aika. Edellisellä väliaikarastilla siis ero Helsingin suunnistajalla oli 1,5 minuuttia. Ja nyt joudutaankin hetken aikaa sitten odottelemaan. Niin kuin nähtiin äsken kuvissa, niin se ero oli pitkälti 3 minuuttia Helsingin suunnistajia. Kun se on ollut koko ajan kasvamaan päin, niin tässä nyt Stora Tuna on kyllä aika selkeällä karkumatkalla. Ja
Jos lupaa heidän kannalta loppusuksille aika hyvä. Pidättelen mielessäni sitä, että uskallanko kysyä, että ollaanko tässä nähty jo kilpailun ratkaisu. Tietysti niin kauan kuin kysymys on suunnistuksesta, niin ei mitään voida julistaa ennen kuin ollaan maalin viivalla. Naisten kilpailussa Venlo ja Viestissä nähtiin vielä mitalisijoista kovaa dramatiikkaa toisiksi viimeisellä rastilla. Mutta kyllä tuo Svenskin askel tässäkin siirtymätaipaleella aamun alkaessa sarastaa on niin vahvaa ja väkevää, että siihen ei kukaan pysty tällä hetkellä vastaamaan. Jos katsotaan tuonne taaksepäin tuota edellistä väliaikarastia, hän on ylivoimaisesti nopein ollut kyllä tuonne kakkosväliaikaankin ja tuonne kolmanteen väliaikaan ei ole saatu vielä muita. Kuten Antti Harju asiantuntijamme arvioi, niin tuo ero Helsingin suunnistajiin tulisi olemaan tuollainen 3 minuuttia. Ja takana sitten Ikalisten Nouseva Voima ja UK Linee kävivät omaa kamppailuaan. Lähtivät eri hajonnoille tuossa kallioalueella. On kyllä väkevän näköistä Svenskin meno. Siinä hän pystyy jo vähän edellisen osuuden uria käyttämään siinä hyväkseen. Sitä on syntynyt oikeastaan aika paljonkin tuohon kohtaan ja vauhti on kyllä kova sanalla sanoen. Se on hirvittävä. Minun mielestäni nyt hypätään tuonne suon puolelle, jossa meillä tosiaan askel alkoi painamaan, mutta Svenskillä ei. Toki nyt tuo varpu tuosta on hieman antautunut ja tuota uraa on, se mahdollistaa kovemman vauhdinpidon, mutta kyllä siinä juoksukamerakin saa tehdä ihan täysin yötyön niin sanotusti, että pysyy tuossa perässä. Ja sieltä huudetaan kuin latua konsanaan Svensk ja näin sitä murjaistaan hieman Espoon suunnan miestä sivuun, että päästään jälleen latu vapaaksi saamaan. Yli 3 minuuttia kulunut eikä Helsingin suunnistajat ole vielä saapunut tänne Taimin rastille 8,5 kilometriä. Kyllä tämä kertoo nyt karua kieltään. Kuva ei valehtele, tuo vauhti on sellaista, että nyt kyllä pudotellaan kaikki muut kintereiltä. Melkoista ylivoimaa, jopa dominointia ollut tähän asti tämä Stora Tuunan touhu tällä osuudella. Lähti yhtä aikaa Helsingin suunnistajien kanssa ja nyt ero on 3.40 ja matka on kuitenkin vielä se 5 kilometriä jäljellä vaihtoa. Ja pitää muistaa, että Einari Heinaro on suunnistanut hyvin. Ei mitään moitteen sijaa hänen tekemisessään, mutta Svenskin vauhti on vain yksinkertaisesti liikaa. Kyllä ja myös muut taka-ajat jäävät vääjäämättömästi, että se on vaan Jesper Svenskin ylivoima. Tämä osuus on ollut tähän asti ja siinä ei ole muilla ollut mitään sanomista. Tuolta taustalta toisella väliaikarastilla, kun katsotaan tilannetta, Tampereen pyrintö 12, 7.48. Kalevan rasti siellä 15, 8.09 kärjestä pyrinnön kakkosjoukkue siellä 18, 8,5 minuuttia. Eli siinä on tuollaista letkaa heti perässä sitten Aleksander Kratov ja KV. Valkeakosken Haka nyt siellä 26, hieman taipuu siinä Rauli Aho, mutta on kuitenkin pitänyt hyvää vauhtia. Hänkin on nuorten maajoukkueen edustaja. Nuoret ovat esiintyneet tämän viikonlopun aikana pirteästi sekä Venlojen Viestissä että nyt Jukolan Viestissä. Ja siinä mielessään hauska tilanne on se, että Helsingin suunnistajien ankkurina on sitten Arttu Syrjäläinen, joka toimii meillä nuorten maajoukkueen päävalmentajana. Eli antaa myöskin sitten itse hyvää esimerkkiä tuosta tekemisestä huipputasolla. Heittää siinä tosissaan roppaa likoon niin sanotusti Arttu, että se on ihan kova paikka. Helsingin suunnistajilla on ihan hyvä tilanne. Tässä vaiheessa erot taakse on kuitenkin aika isot, niin uskon, että Arttu Syrjäläinen tulee melko hyvälläkin sijalla lähtemään sitten maastoon sinne ankkuriosuudelle taistelemaan eri maiden maajoukkueen miehiä vastaan. Einari Heinaro vie nyt tuota Helsingin suunnistajien Viestiä tässä kolmannen osuuden siirtymäalueella. Siirrytään tuolta edelliseltä kallioalueelta näiden soranottoalueiden välistä. Tällä alueella olemme aikaisemminkin vierailleet tuossa edellisillä osuuksilla ja nyt sitten Heinaro taittaa taivalta eteenpäin. Ja nyt me odotamme sitten seuraavaa
suunnistajaa tänne 8,5, kun jo 9,7 eli Kotkalle on saapumassa siinä Stora Tuna juuri nyt. Tilanne tosiaan on se, että meillä on edellisellä väliaikarastilla 2 joukkuetta käynyt ja se johtaja käy jo seuraavalla, että erot repeää kyllä melkoisesti nyt tämän osuuden aikana. Ukoline on seuraava joukkue, joka sieltä saapuu numero 2. Rasmus Andersson, ja kuten ounastelimme, nyt Joona Huila ei ole enää tuossa selässä kiinni, vaan Rasmus Andersson taittaa taivalta yksin. Hän on tullut noin puolisen minuuttia Einari Heinoroa nopeammin tähän mennessä tämän osuuden 8,5 kilometriä. Kuinka kaukana sitten tulee Huila ja onko siinä muita, se nähdään pian. Sieltä vaikuttaa tulevan. Mutta onko edellä IKHP Husqvarna? Kyllä. Ja sitten siinä on Nouskin jälkeen Daniel Hupman. Nyt Norska on noussut takaisin tuohon. Kulkee yhdessä, mutta edelleen Huilan tilanne ja Nouskin asema varsin hyvä tuossa, kun pystyy Huila pitämään tilanteen, niin hyvin menee. Ei mitään ongelmaa. Hän on kuitenkin edennyt Hupmanin kanssa käytännössä samaa vauhtia ja ollut Husqvarnan miestä minuutti 50 nopeampi, eli hyvää työtä tekee Joona Huila. Nouskilla on kyllä ihan hyvin pullatuunissa, että ehkä ennakkoa ajateltiin, että he ei ole tämän kärjen ihan kaikkein suurin haastaja. Totta kai tässä nyt ylivoimainen Stora Tuna vähän vie ehkä makua tästä voittotaistelusta, mutta Nouski pystyy kyllä saavuttamaan tänään todella hyvän sijan ja sanoisin, että jos se maalissa olisi tällä sijalla, millä nyt tässä rastilla 5, niin se olisi heille melkein jopa voitto. No kyllä, aivan ehdottomasti, kuten Mikko Knuuttila haastattelussa sanoi, haetaan sitä 2000-luvun parasta sijoitusta. Nouski on perinteikäs seura, sillä on menestyksiä jo tuolta vuosikymmenten takaa, palkintosijoja, mutta se voitto, se on kiertänyt ikaalisten nousevaa voimaa kaikki nämä vuodet, ja kyllä se tänäänkin todennäköisesti liian kova pala on purtavaksi, kun vastassa on tuo Stora Tunan voittokulttuurin omaksunut joukkue. Mennään sitten vähän jutustelemaan tutun Pohjanmaan miehen kanssa, näin kai voi sanoa. Vuonna 1979, kun Lapuan Simpsionvuorella käytiin tätä kisaa, niin 3. vaihtoon tuli todellakin tuttu mies. Näin jysähti vahva paukku ja 31. Jukolan viesti on lähtenyt. Täällä Lapualla on melkoinen meno heti vauhdissa ja valtava on tuo meno kohti Simpsion rinnettä. 3. 13 kilometrin osuus on päättymässä. Ja kuka sieltä tulee? Tuo naisainakin ihan perähti ja värähti. Mietaa tulee partoineen ensimmäisenä. Kohtalaisen hyvin meni ja 3 rastia jouduttuin hakemaan. Niissä meni arvioltansa aikaa 4-5 minuuttia. Kumpi on kovempaa, hiihtäminen vai suunnistaminen? Molemmat on kovia, mutta suunnistus on siinä mielessä kovempaa, että tässä ei huilaa mihinään. Se on alamäkkiin mentävä täysin palkeen, jotta sen suhteen suunnistus on huomattavasti rajumpaa. Ja varsinkin jos puhutaan tunturisuunnistuksesta, niin se on ylivoimaisesti kovin kilpailumaailma, mitä voi kuvitella. Juha Mieto, tässä Jukolan viestiä odotellessa tavattiin ja vähän muistellaan menneitä. Vuonna 1979 aika lähistöllä Lapualla Simpsionvuorella suunnistettiin ja silloin Jukolan viestin 3. vaihtoon tuli kärjessä tuttu mies. Parrakas Juha Mieto siinä äsken kuvissa nähtiin. Mitä muistat tuosta tilanteesta? No kyllä mä muistan hyvin. Meidän aloittaja aloitti, että tuli aivan kärjen tuntumassa. Samoin toisen osuuden mies ja mun oli helppo lähteä ja silloin tuli sellainen liikkeelle, että jos vain rastit löytyy, niin katsotaan kuka tulee ensimmäisenä vaihtoon. Oliko suunnistuksessa yhtä hieno tuo menestymisen hetki kuin hiihdossa? Kyllä, monta muuta suunnistusta Jukolan viestit muistuu mieleen hyvinkin, mutta tuo Lapua siinä mielessä, jotta siinä meitä oli 5-6 miestä, ulkolaisia, ruottalaisia pääasiassa ja kuinka ollakaan toiseksi viimeiselle rastille, niin piti olla oikein tarkkana
onneksi yhdellä toisellakin oli sama rasta ja niin me vain tultiin sitten keulilla ja kyllä mä sanoisin, että se viitoitus oli melkoista haipakkaa ja silloin oli sellainen tunne, että kun olisi rivat mistä repiisi. Kuinka paljon siinä harjoittelit tuota suunnistusta? Kyllä tosi paljon. Mä oon suunnistanut voidaan sanoa lähes yhtä paljon kuin hiihtänyt kilpaa, mutta tietysti suunnistus oli mulle niin kuin harjoitusmielestä. Mentiin selvät välit lujaa ja sitten hissun kissun, eli se oli vauhtileikit tuolla. Se oli erinomaista harjoittelua hiihdolla ja ennen kaikkea, jos sä olisit rasittunut jollakin lailla erillisviikolla kunnolla, niin sä huomasit heti, että pää on kuin pöllöllä. Pyörii, mutta ei rastit löydy ja tämän opetuksen mä sain hiihtoa, että pitää mukavasti olla huilaantunut silloin, kun viikko on kisoihin ja niin sanottu tappamisen meininki tulee sieltä automaattisesti. Tämä on suunnistukselta saatua hyötyä ja sitä mä käytin monta kertaa hiihdossa hyväksi. Ja viestit oli mulle nimenomaan mun bravuurinumeroja. Nyt ollaan 3. kertaa Jukolan viestitapahtumassa täällä Lakeuksilla, sinulle tärkeillä seuduilla. Miltä meno nyt näyttää? No tämä on samanmoista kuin oikein aistiin nämä, jotka valmistautuu juuri miesten Jukolan viestin lähtö kello 23. Tässä on mukavasti aikaa vielä latautua hissun kissu ja sitten kun lähtö alkaa pikkuhiljaa tulla päälle, niin se viimeinen 15 minuuttia siinä, kun odotetaan, että koska laukaus tulee. Ja mä sanon, että se on aivan niin kuin kärpää flätkällä kunnolla takapuolella flätkäästään, kun hep sanotaan. Ja se on ankaraa juostua K-pisteelle ja sitten tarkka kattominen kuitenkin, mihinkä suuntaan mun reitti menee. Ja ottaa sen letkan sitten, kun näkyy, että tämä on mun reitti ja näin poispäin. Alku on tärkeää, että lähtee homma pyörimään. Värikästä kerrontaa, kuten aina Juha Miedolla. Siinä nähtiin samanaikaisesti tuo pieni Svenskin virhe ja tuonne 9,7 nyt UK Linné 3. joukkueena 6.45 johtavan takana. UK Linné siinä menee yksin, ei ole ikällisesti nouseva voima aivan tuntumassa. Taitaa tulla nyt Norska Daniel Hupmon tähän rastille. Onko Nouski vielä tuntumassa? Ja siitä IKHP Husqvarnari nyt sitten Joona Huila ja Nouski ei ole aivan tuossa välittömässä tuntumassa. Eikä näy sieltä Kalli. Sieltä tulee hieman sivusta ja nyt on vähän Huilalla kiire tuossa. Nyt vain malttia. Matka on vielä jäljellä ja suunnistettavaa riittää. Ja nyt tuossa nähtiin, että tuollainen pitkä väli on kohta tarjolla sitten suunnistajille tässä näin. Ja otetaanpa Antti tähän vähän piirron kautta kiinni. Tässä on erilaisia reitinvalintoja tarjolla. Kannattaa toteuttaa suht koht varmoja yösuunnistusvalintoja, koska siellä vähän pimeätä on. Stora Tuuna lähestyy täältä lammen toiselta puolelta ja yrittää osua tuolta suoraan rastille. Toinen vaihtoehto on tulla täältä oikean kautta polkuja pitkin myöskin hyödyntäen mahdollisesti jopa hieman takakautta ojaa myöten rastille ojamutkasta suunnalla tai sitten suoraviivaisesti täältä hieman epävarmempi rastinotto, mutta tässä varmaan nämä päävalinnat on. En tiedä, lähteekö kukaan naisten ankkuriosuuden tapaan täältä ihan vasemmalta hakemaan alkuosaa reitin valinnalla noin, mutta tässä suurin piirtein varmaan nämä päävalinnat, mitä tällä rastivälillä tullaan käyttämään. Ja parhaillaan nähdään, että Einari Heinari teki sitten tuollaisen välivalinnan ja nyt melkein kyllä tekisi mieli sanoa, että tuossa kului kyllä enemmän aikaa, kuin tuli hyötyä tuosta oikaisusta. Joo, hän haksahti ehkä Venlojen ankkuriosuuden urille, mitä tuossa siellä päivänvalossa leikattiin vähän enemmän noita polumutkia ja ei osunut sitten kyllä ihan oikeaan paikkaan. Ja tuossa menetti kyllä Einari Heinari jonkin verran aikaa. Seuraatte siis suoraan lähetystä Jukolan viestistä. Olemme 3. osuudella sen loppuvaiheissa. Tuo 9,7 kilometrin väliaikarasti on nyt selätetty ja Stora Tuunan johdolla on menty. Jesper Svensk on ollut tämän osuuden herra ja Hidalgo. Yksi tuollainen pieni kauneusvirhe nähtiin tuohon rastille 20, mutta muutoin tuo
vauhti on ollut täysin ylivoimaista tänään. Kuvaavaa on se, että tuonne väliaikarastille, tuonne Kotkan pesälle, hän on ollut 3 minuuttia reilut nopeampi kuin kukaan muu tässä vaiheessa, ja se on kyllä julmaa työtä, ja näitä kun pystyy toistamaan viestistä toiseen tässä joukkueessa joku näistä jäsenistä, niin se on aina aika myrkkyä muille. Toki matkaa on vielä paljon. Hetken kuluttua lähdetään sitten näille lyhyemmille osuuksille, jotka nekin toki täällä Kauhavalla ovat lähes 10 kilometriä pitkiä, eli eivät ne nyt mitään aivan sprinttimatkoja ole, mutta luonteeltaan toki sitten erilaisia. Joo, ja yleensä näillä lyhyillä osuuksillakin on vielä paljon tapahtumia riittänyt, ja 4. osuudelle lähdetään vielä kuitenkin lampun valossa, että siellä voi peitteisyys olla vielä vähän hämärä suunnistusta, ja sitä kautta tietysti se virheen mahdollisuus on suurempi kuin päivällä, mutta tuolla kärjessä Jesper Svensk on kyllä tehnyt erittäin vakuuttavaa työtä. Me nähtiin siellä pieni kauneusvirhe häneltä, ainut koko kisassa tähän asti. Hän on pystynyt jättämään käytännössä kaikkia takaa ja ihan reippaasti. Ja tässä nähdään Tampereen Pyrintö Kalevan Rasti 9,5 minuuttia kärjestä, mutta todellisuudessa he on edelleen kuitenkin mun mielestä kamppailussa kakkossijasta mukana. Täällä Jukolan viestissä rastikuvien lisäksi näemme myöskin tuota juoksukamerakuvaa, ja seuraavaksi hieman esittelyä tuolta juoksukamerapuolelta. No niin, tervetuloa tänne maastoon. Juoksukameramiehiä on yhteensä 6 kappaletta Jukolassa, ja tässä on yksi sellainen, Sampo Sankelo, Lapua Virkeä. Esittele heitä tätä sun varustusta. Aika kevyeltä kalustolta näyttää. Joo, itsekin yllätyin tuossa positiivisesti eilen, kun nämä kamat käteen sain, että tämä on yllättävän elastinen setti, että tässä on laite suunnistamaan lähdössä, että suunnistusnastarit löytyy jalasta ja suunnistusvaatteet ja tällainen kamerajalusta ja reppu, missä kaikki nettiyhteydet ja akut löytyy, niin tällä lähdetään operoimaan. Kerro sun roolista vielä tarkemmin. Sä siis seuraat täällä muita suunnistajia. Kyllä joo, että seurataan kärjen sekä muiden letkojen toimintaa ja ennalta määrittää reittejä sun muita pitkin, niin näin toimitaan. Miten sä tiedät, missä suunnistajat menee? Meillä on sellainen omanlainen GPS-palvelu sekä korvanappiin pistää sieltä ohjaamotietoa, että missä sitä pitää liikkua. Tämä on vähän ehkä tyhmä kysymys, mutta jos sut näkee täällä maastossa, jos mä olisin suunnistaja, vaikka kuntosuunnistaja, niin tietäisinkö mä silloin, että täällä on rasti lähellä? No voipi olla näin, mutta voipi olla, että ei ole näin, mutta yleensä se on hyvä merkki, jos kameramies on lähellä, niin siinä tietää, että on hyvillä sijoilla. Paljon sulle tulee yhteensä juoksua sitten? Sä oot täällä metsässä siis yli 10 tuntia. Sä oot ollut jo täällä hetkeä vielä, joudut hetken olemaan. No aiemmilla vuosilla on maratoniakin juostu, että kyllä tässä vielä pitkän päivän ja yön saa painaa, mutta tankattua on päivän mittaa ja tankattua tulee jatkossakin, että evästä löytyy repusta. No mutta sä oot 21-vuotias aika kovakuntoinen kaveri, oot ollut suunnistuksen maailmancupissa, niin ei tää varmaan sulle mikään hirveä haaste ole. Näytä Sampo vähän, että miten kovasti täällä maastossa oikein juokset. Selvä, tähän malliin. Ei muuta kuin Joel kyytiin vaan siihen Sampon matkaan ja tutustumaan tähän kauhavalaiseen maastopohjaan. 9,7 on nyt saatu tuo 31 joukkuetta, aikaero yli 13 minuuttia, mutta tuossa asiantuntija Antti Harju totesi, että hieman tässä tietysti tilanne vääristyy muiden osalta, kun tuo aikaero Stora Tuunan karkaamisen myötä on näin suuri, eli siinä ollaan vielä ihan mitalitaistelussa niin Tampereen Pyrintö kuin Kalevan Rastikin, vaikka aikaero on suuri. Näin ainakin uskon, että siellä loppuosuuksilla on kuitenkin sen verran kovia kavereita, että pystytään vielä haastamaan esimerkiksi kuvissa näkyviä Helsingin suunnistajia, Nouskia, Lineetä, Norskaa ja Tumeakin. Mutta Stora Tuuna alkaa pikkuhiljaa hakeutumaan jo tänne lentokenttämaisemiin ja vakuuttavan osuuden päätteeksi Jesper Svensk lähettää sitten Ville Johanssonin 4. osuudelle.
Onhan tämä sellainen sankariteko aivan ehdottomasti. Viestin kulminaatiopiste tähän mennessä 12,1 kilometrin Ojarastille. Stora Tuna käy leimaamassa ja jos nyt jotain sitten tässä halutaan vähän spekuloida tuosta jatkosta, niin ehkä sitten seuraava mies eli Ville Johansson on se ennalta. No on kyllä karua sanoa heikoin lenkki tässä joukkueessa, koska ei Ville Johanssonkaan ihan mikään yllätyskortti siinä mielessä ole kansallisen tason kova suunnistaja, mutta hän ei ole ollut tässä ykkösjoukkueessa voittamassa, joten siinä mielessä tilanne on uusi. Niin, hän ei ole Jukola-voittaja. Niin. se ehkä se meriitti, mikä häneltä puuttuu ja näin, mutta Tiumila-voittaja hän on ja ei varmaan turhaan ole ansannut paikkaansa tässä kivenkovassa joukkueessa. Tässä nähdään Uko Linne lähestyy rastia numero 21 aika tunkkasen vihreän metsän läpi, mutta koska siellä viestiä vie erittäin kokenut yösuunnistaja Rasmus Andersson, niin uskon hänen naulaavan kyllä rastin ihan suoraan. Yllättävän paljon tuollaista pientä reitinvalintaeroa tuossa pitkällä välillä kuitenkin nähtiin. Esittelit meille noita vaihtoehtoja. Ehkä tuota oikean puolesta kiertoa nyt ei ole sitten hyödynnetty. Eikä tuota legendaarista takakautta rastille vaihtoehtoa juurikaan. Mutta se olisi ollut sellainen varman päälle yösuunnistajan valinta, mutta tässä kaverit kyllä leikkaa paljon suoremmin rastille. Ja nimenomaan tämä Lineen ja Nouskin valitsema reitti niin on kyllä loppuosaltaan aika hankala, mutta hienosti Lineen siinä kuitenkin rastin naulasi ja jatkaa nyt kohti rastia 22. Myöskin Joona Huila tulee koko tuon tiheän vihreän alueen yli, joka on kyllä todella tiheää maastoa ja nyt siellä sitten tuo suunnan pitäminen on tärkeää. Jonkun verran tuo Huilan GPS-pallo pyrkii tuosta optimilinjasta irtoamaan, mutta toki mitä tiheämpää, niin sen hankalampaa varmasti tuo signaalikin siellä on. Stora Tunan Jesper Svensk lähestyy jo hiljalleen tuota toisiksi viimeistä rastia. Yksinäinen valo tuolla metsässä kulkee ja tuota kapeaa sektoria sitten lähestytään jo myöskin aikanaan tätä vaihtoaluetta, joka pikkuhiljaa täällä aamun sarastaessa alkaa heräillä tähän neljännen osuuden alkuun. Alueella on valtava määrä telttoja, koko kiitotien pituushan on lähes 3 kilometriä ja se on tänä viikonloppuna täytetty erilaisilla majoitteilla ja autoilla. Ravintolapalveluita löytyy, samoin monenlaisia kauppoja. Tämä Jukolan kylä tai oikeastaan voi sanoa melkein pieni kaupunki on rakentunut tänne lentokentän maisemiin. Sitä ei tänään tässä vaiheessa ihastele tämä mies, vaan me ihastelemme hänen huikeaa suoritustaan tällä osuudella. Stora Tunan 26-vuotias Jesper Svensk on tällä kolmannella osuudella tehnyt sen, mitä muut pelkäsivät. Mutta mielestäni tämä on ehkä jopa pienimuotoinen yllätys, että kisa on tässä vaiheessa jo näin rajuilla eroilla. Edelleen väistän sanaa ratkennut, mutta pahaltahan se näyttää. Yllätys on se, että muut ei ole pystynyt oikeastaan niin kuin alkuunkaan vastaamaan tällä osuudella, nimenomaan tällä osuudella. Edellisellä osuudella se tämä Topi Syrjäläinen kuitenkin siellä vei viestiä ja Joakim Svenskin kiitteli, että Topi oli ollut veturin hommissa, mutta täytyy todeta, että nyt meillä on tässä ollut nämä kansallisen tason svenskit liikkeellä toisella ja kolmannella osuudella ja ne kansainvälisen tason svenskit on vielä siellä 6. ja 7. osuudella, että ihan mielenkiinnolla odotan, mitä Victoria Emil sitten aikanaan aamulla saavat aikaiseksi. Minkälaista menoa heidän juoksunsa on tuolla kamerakuvissa? Aivan samaa mietin, kun katsoin tuota juoksujärjestystä vielä ja hätkähdin siihen, että tosiaan Victoria Emil vielä jäljellä. Tässä kuitenkin kolmanteen vaihtoon kärkijoukkue Stora Tuna. Hallitseva mestari, 4 perättäistä voittoa rivissä ja nyt 5. jahti on kyllä parhaalla mahdollisella tavalla käynnissä, kun Jesper Svensk ottaa siitä vaihtoleiman ja antaa kartan ja lähtee kiertämään sitten tuota hevosen kenkää kohti karttatelineitä ja vie sitten viestin Ville Johanssonille, jonka tehtävänä on sitten suoriutua tuosta 4. osuudesta, joka on tuon 9,5 kilometriä pitkä kunnialla, jotta sitten
jälleen voittamaan tottuneet Henrik Johannesson sekä 2 viimeistä svenskiä voivat viimeistellä tämän kilpailun. Tässä Ville Johansson valmiina lähtemään tuolle omalle osuudelleen ja mielenkiintoista on kyllä kuulla, millä ajatuksilla Jesper Svensk on tämän osuutensa jälkeen. Hänhän ei tuota tilannetta tiedä, että hän on näin rajusti karannut muilta. Siinähän on tietysti noteerannut sen, että yhtä aikaa lähtenyt Einari Heinaro on hävinnyt jo hyvissä ajoin näköpiiristä, mutta ei tietenkään ole tietoinen siitä, että onko mahdollisesti muita joukkueita tuntumassa. Nyt toki on varmasti tietoinen, että tuli kärjessä vaihtoon ja ei mies ole moksiskaan tuossa, hieman pyyhkäisi hikeä hetken, nojaili karttapuomi ja sen jälkeen ollaan melkein valmiita jo sinne haastatteluun. Ja mitäs me näemme sitten tässä? Einari Heinaro rastille numero 21. Lähestyy sieltä hyvin, mutta jää ehkä vähän liian aikaisin sitten kaivelemaan rastia. Ja nyt ongelma on se, että tuossa ei niinku ole yhtään mitään mistä lukea kiinni. Sieltä jo Uko Line ja Norska hänet ohittavat. Norskan perässä siinä Heinaro Hubmanin perässä hän pääsee rastille ja selviää kuitenkin tuommoisella kohtuu isolla pummilla. Mutta kyllä menetti aika paljon aikaa. Tätä me emme olisi halunneet kyllä nähdä, mutta näin siinä valitettavasti sitten kävi Helsingin suunnistajien osalta. No, sijoitus on edelleen hyvä, mutta tuo tarkoittaa samalla sitä, että aikaero Stura Tunaan se vain suurenee. Ja sitten kuullaan Jesper Svenskin ajatukset tuon oman huikean osuuden jälkeen. Jesper Svensk, hur känns det just nu? Det känns bra. Skönt att man fick hålla ihop det och göra ett bra lopp. Vad var svårt idag? Ja, tycker det var en kontroll som var svår. Det var en i grönområdet på slutet. Där var jag väldigt noga, men jag lyckats få den bra i alla fall. Vi skulle gärna vilja se en intressantare tävling. Vad ska man göra för att slå Stora Tuna? Ja, ta det lugnt och orientera rätt. Det räcker långt. Vad gör man för att slå er då? Ja, bra fråga. Vi har bra flyt och bra driv i klubban just nu, så det känns som att det ser bra ut. Jesper Svensk totesi tietysti, että juoksuhan oli erittäin hyvä, ja kun sinä Linus kysyi, että oliko jotain vaikeaa, niin mies oikein joutui vähän pohtimaan, että mikä sellainen kohta oli, ja tuo vihreällä alueella oleva rasti sen otti tarkasti, ja kyllähän tuo Stura Tunan joukkueen henki ja itseluottamus on sitä luokkaa, että ei siinä muuta kuin ottaa rennosti ja suunnistaa hyvin, niin siinä se on se lääke, jolla näitä voittoja napsitaan, eikö ole yksinkertaista? Hän vaikutti ainakin tekevän siitä hyvin yksinkertaista, että niin kuin sanoit, niin ainut rasti, mikä nyt ehkä oli vähän vaativa, niin oli se äsken nähnyt pitkän välin pääterasti, mutta muuten kun ottaa rauhallisesti, niin silloin ne rastitkin sieltä tulee vastaan. Jotenkin tuo sana rauhallinen ja se juoksu esiintyminen, mitä tuossa kuvissa nähtiin, niin ei välttämättä aivan korreloi, mutta silloin kun mieli on rauhallinen ja fysiikka on rautaa, niin toki se helpottaa rastien löytämistä. Täällä sitten taustalla nähdään kuninkaallisten nouseva voima. Turun metsänkävijät, Tampereen Pyrintö ja KV lähestyvät tuota ojarastia. Siellä ovat nyt käyneet Linee 7 minuutin päässä Stura Tunasta, sitten Helsingin suunnistaja Tuula Norska, Iko HP Husqvarna ja myöskin Breda Ryd. Sitten tulee ikallisten nouseva voima siinä juuri Joona Huila nyt 8.51 ero kärkeä tuolta etuoikealta sitten seuraava letka ilmeisesti tuohon rastille ja siinä ovat sitten Farum Tiisvilde, Tampereen Pyrintö, KV. Pyrintö ja KV on molemmat nousseet hienosti tuolta hieman taaempaa tähän ikallisten nousevan voiman kantaan. Sen sijaan Kalevan rasti on joutunut vähän antautumaan tässä. Todennäköisesti kohta lähestyy tätä rastia, mutta kuitenkin kontakti näihin edellä menneisiin joukkueisiin on mennyt. Jos katsotaan tuonne taaksepäin, niin Tampereen Pyrintö oli tuolla edellisellä rastilla 9,5 minuuttia ja nyt reilu 9, eli Florian Hovald on tullut varsin hyvin tämän sektorin, samoin kuin tietysti Aleksander Kratovkin KV-väreissä. Varmasti siinä hieman yhteistyötä tehdään. Joona Huilalla tuo käyrä on hieman alaspäin ollut, mutta onneksi koko ajan takaa tulee sitten letkoja ja
siinä sitten Kalevan Rasti siellä 11. Samoin Uko Koore, Attunda. Siellä jotain metsässä karjahdellaan. Miehet vähän katsovat, että mikäs on meininki, mutta ei muuta kuin jatketaan eteenpäin. Tässä on nyt tällainen vahva letka ja siihen pyrkii Pyrinnön kakkosen Topias Helminenkin vielä. Helminen pääsi hyvästä paikasta liikkeelle ja on taistellut, mutta eroa toki tulee. Sitä tulee nyt 10 minuuttia tuohon väliaika Rastille, Stura Tunaan ja 6 minuuttia on Topias Helminen ollut hitaampi kuin Jesper Svensk tällä osuudella tähän mennessä. Siinä Rasmus Andersson leimaa toisena. Daniel Hupman on Norska aivan siinä tuntumassa. Ovat pystyneet tämän aivan lopun tulemaan samaa vauhtia kuin Jesper Svensk. Ero ei ole muuttunut suuntaan eikä toiseen ja Helsingin suunnistajat siinä Einari Heinaro nyt tämän kaksikon takana. Parhaana suomalaisjoukkueena sijalla 4. Rasmus Andersson lähettää 4. osuudelle UK-lineen viestivieksi Luka Baseen. UN Norskalla sitten Daniel Hupmanin jälkeen viestiä vie Florian Moser ja Helsingin suunnistajilla Einari Heinaron tuomana viestin saa sitten Pauli Leinonen. Tämä 4. osuus on tietysti monesti sellainen, jossa sitten ovat ehkä ne ennalta heikoimmat suunnistajat joukkueessa vai onko tuo taktiikka tänä päivänä sellainen? Huippujoukkueissahan ei yleensä heikkoja suunnistajia olekaan, että se on aika vahvasti roolitettua nykypäivänä tämä osuusjako ja varmastikin tämmöiset ehkä enemmän keskimatkalle suuntautuneet urheilijat, kuten esimerkiksi UK-lineellä Luka Base on erittäin hyvä nimenomaan keskimatkalla ja hän lähtee sitten tähän lyhyelle osuudelle. Uskon, että on yksi vahvimmista nimistä sillä osuudella. Toisena vaihtoon siis UK-linee. Ero kuitenkin Stura Tunaa nyt 7 minuuttia 37 sekuntia. UN Norska vaihtaa 3. ja Helsingin suunnistajat 4. Ja kun Jesper Svenskin osuusaika oli tuo 1:07.46, niin lähimmäksi sitä tästä ryhmästä on päässyt Daniel Hupman, mutta hänkin jäi tasan 4 minuuttia Jesper Svenskille. Toki osuudella oli mittaa 13 kilometriä, ei se mikään tietysti ihme ole silloin, kun vauhtiero on tuota luokkaa. IKHP Husqvarna tappelee myöskin hyvin vielä mukana. On nyt 5. tasan 8 minuutin päässä kärjestä. Joar Hertin tuo viestin ja Martin Djerf lähtee sitten viemään 4. osuutta tässä Jönköpingläisjoukkueessa. Helsingin suunnistajat pitävät nyt Suomen värejä yllä tuossa sijalla 4 ja tovin kuluttua sitten saadaan sieltä myöskin Tampereen Pyrintöä ikaalisten nousevaa voimaa myöskin vaihtoon, mutta aikaero tulee olemaan sitten täyteen 10 minuuttia. On erittäin suuret erot tässä, mutta niin kuin on todettu, niin kakkossijasta eteenpäin melkein peli on edelleen täysin auki, että tässä kohta vaihtoon tulevat tamperelaisseurat Pyrintö ja KV on hyvin mukana vielä pelissä ja noin minuutin päässä heistä Kalevan Rasti myöskin omaa vielä mahdollisuudet nousta aika hyvillekin sijoille. Siinä Oleks Kraatov ottaa leima ja heti perässä Tampereen Pyrinnön Florian Hovald. Ja kyllä Hovaldillakin tuo askeli on hieman painoi. Florian on tuon huippusatsauksensa jo päättänyt, mutta on edelleen Punakone eli Pyrinnön kantavia voimia näissä viesteissä. Hyvin myös Turun metsänkävijät siinä 9. Einari Heinaro, mä aloitan sun kanssa. Et olisi halunnut jäädä edes haastatteluun. Sä oot todella tuohtunut, niin kerro vähän, mikä ottaa todella päähän. Tuo ero ihan tuhota. Mä pyydän joukkueelta anteeksi kyllä. En usko, vaikka tein iso virhe loppuun, niin en usko, että ero olisi noin iso. Mutta eipä kai siinä. Kerro vähän, että kun lähditte samaan aikaan Jesper Svenskin kanssa, niin miten se alku just meni? Ja varmaan aloit näkee, että Svensk vaan lisää vauhtia. No me mentiin yhdessä ensimmäistä pari väliä ja sitten vissiin
kolmas välillä jo varmaan otettiin eri valinta ja en mä sitten tiedä, olin pitkä käytännössä koko matka yksin ja en tiedä mitä. Niin. Sun oma suunnistus lopun virhettä lukuun ottamaan varmaan meni ihan hyvin. Me nähtiin kyllä sun lopun virhe. Joo, kyllä se siltä tuntui ja mä itse asiassa, no en mä tiedä. Okay. Kiitos Einari. Let's continue with Daniel Hubman. Well, Norska now third. Of course, Stora Tuna is far, far away, but what would you say about your start? Yeah, I started quite good, I think, but then I made a mistake. I was quite annoyed because I was quite lost. I lost about 2 minutes, I think, at one control, and then some guys were again ahead of me, but then I found again a good flow. In the tricky controls, I managed to stay clean, and in the end, I realized I caught up some runners again. So I was a bit surprised that we changed over in third position now. Yeah, but as I saw, a big gap to the leading team. Well, you have Joey Haddon on your last leg, but what are your expectations from this year's Jukola? Yeah, I think we have a good team. Of course, now we have also on the next leg we have quite a young guy, a junior, and we'll see how he will perform. I guess he's a bit under pressure now, and also the one running now. But I think they can do well. And of course, on the last 2 legs, or especially on the last leg, we have a really strong runner. Let's go and see how it goes. Thanks, Daniel. Thank you. Daniel Hubman totesi, että alku sujui hyvin, mutta sitten tuli yksi virhe, noin 2-minuuttinen, ja hän oli hyvin turhautunut, mutta sen jälkeen sai jälleen otteesta kiinni ja oli jopa hieman yllättynyt siitä, että loppuun pystyi sitten nostamaan noinkin korkealle siellä. Kaikkihan hämmästelevät tuota Jesper Svenskin ja Stora Tunan aikaero aivan ehdottomasti. Totesi myöskin, että Norskalla on hyvä joukkue kasassa, että heillä Joey Haddon ankku. Ehkä tullaan elämään tässä, että Norskalla on hieman tasoeroja joukkueen sisällä ja etenkin näillä lyhyillä osuuksilla voi olla sitten annettava hieman periksi. Hän kävi 10. ero metsänkävijöillä kärkeen 9.40. Einari Heinaro oli kyllä kovin pettynyt ja Suomi itseään jopa ruoski. Minkälaisia ajatuksia herää tuosta? Tietenkään hän ei siellä metsässä tiennyt sitä tilannetta ja sitä, että siellä kärjessä mennään niin kovaa, mutta ehkä lähinnä tämä kauneusvirhe oli tämä kohtuullisen suuri virhe tuossa loppumatkasta siellä vihreässä olevalla rastilla. Et muuten mun mielestä Heinaron suoritus sinänsä oli ihan kelvollinen. Ja tuolla Jukolan kylällä siellä kisaillaan nyt murresanoissa. Mennäänpä katsomaan. Kun kerran täällä Etelä-Pohjanmaalla Kauhavalla ollaan, niin kyllä tässä jonkinnäköinen murresana kisa pitää tehdä. Täällä on pääkaupunkiseudun Team Electrofitistä Mika Lähteenmäki ja saat tuolta Laitilasta ja sitten sun juuret on, Joni, tuolla Vähäkyrössäkö? Vähäkyrössä, kyllä. Eli sulla pitäisi olla vähän tietoa näistä eteläpohjalaisista murresanoista, eikö näin? Toivotaan. Ja mitä itse odotat, Mikael? Onko nämä seuraavat vähän vaikeatkin murresanat sun hallussa? Luottavaisin mielin lähdetään. Lähdetään kokeilemaan. Eli tämä Jukola on tänne nettisivuille listannut tällaisia, jotka liittyy jollakin tavalla jopa suunnistukseen. Lähdetään tämmöisellä helpolla liikkeelle. Mitä tarkoittaa pultut? Housun lahkeet. Se tuli kuin apteekin hyllyltä. Ei tarvittanut kaveri siellä Joni edes. Sulta ei tarvittanut edes kysyä, mutta mennään vähän vaikeampaa. Mikä on pättäre? Nyt oli paha. Mä veikkaisin jotain kumparetta. Pieni kukkula tai mäki. Hyväksytään. Mutta kysytään Jonilta tästä. Otetaan vähän vaikeampi. Mikä on följys? Följys? No se on niinku mukana. Ehron tahron on niin kuin, no en mä tiedä kyllä. Vähän niin kuin väkisin. Välttämättä. Otetaan, tästä tulee puoli pistettä. Hei, kiitos tästä ja tsemppiä myös teidän yön ja aamun koitoksi. Kiitoksia. Kiitos, kiitos. Tähän kohtaan voisi todeta, että pitikö sen Stora Tuna nyt Ehron tahroon tästä karata tästä kärjestä. Ei mahda mitään, tilanne on tämä. Ruotsalaisjoukkue vilahteli siellä kuvissa ja Ville
Johansson vie viestiä 4. osuudella. Jukolan viestissä järjestyksessään 75. kerta ja tässä tuo 4. osuuden tiedot 9,5-9,7 kilometriä osuuden mitta ja väliaikoja saamme sitten 3,5, 6, 7,1 ja 9,1 kilometrin kohdalta ja nämä osuudet ovat perinteisesti sitten niitä, jossa tuommoinen keskimatkatyyppinen suunnistus on vallitseva piirre, kuten asiantuntijamme Antti Harju tuossa aikaisemmin totesi. Ja aivan pian sitten saadaan tälle ensimmäiselle väliaikarastille tänne rannalle myöskin kärkijoukkue Stura Tuuna ja Ville Johansson. Nähdään, miten sitten tämä osuus on lähtenyt liikkeelle täältä Borlängeläisjoukkueelta, joka jahtaa nyt siis 5. perättäistä Jukolan voittoaan vakuuttavalla tavalla. Melko rauhallisen näköisesti siinä Johansson etenee. Hän toki tietää, mikä se lähtötilanne suurin piirtein oli väliaikojen perusteella ennen kuin lähti maastoon ja tietää, että voi sillä tavalla aika rauhallisesti toteuttaa tätä suunnistusta jopa hieman varman päälle pelaten, että takaa, ettei kyllä ihan siinä niskaan hengitä. Olemme tuolla rannalla hiihtomajan pihapiirissä ja vietä knoppitietoa siitä, että aikanaan tässä kun on ampumahiihtokilpailuja järjestetty, niin nuo ampumataulut ovat olleet tuolla järven jäällä. Tokkopa enää tänä päivänä onnistuisi moinen, mutta silloin oli eri ajat. Ja tuosta järven rannasta sitten lähdetään nousemaan ja tämä on harmillinen tieto. IFK Göteborgin kakkosjoukkueella jäi tuon Kotka-rastin jälkeen tuo seuraava rasti kokonaan leimaamatta ja tämä tarkoittaa sitä, että valitettavasti joukkue tullaan tänään hylkäämään. Klassisesti siinä lähtenyt lukemaan jo väärää väliä eli seuraavaa pitkää väliä ja siinä lyhyen välin pääterasti on jäänyt sitten ottamatta ja ei se auta. Hylsy siitä. Siinä nähdään KV osuuden alkuvaiheessa siinä Tampereen pyrinnön Anssi Huostila vanavedessä ja pojat ottaa sitä rastin aika sujuvasti. Siinä Huostila melkein tuosta rastilipun päältä meinasi tehdä tahtomattaa pientä jäynää. Tuokin kuvaa hyvin sitä, kuinka hyvin nuo rastit ovat piilossa, eli aivan tuolle kohteelle asti pitää juosta. Ja nyt siinä on KV-miehellä sitten lapukassa pientä säätöä ja joutuu ottamaan kokonaan nyt tuon pääosan pois. Siinä Kenny Kivikas taisi vähän lyödä tuota lamppua johonkin oksaan ja se lähti päästä eikä nyt mennyt sitten oikein toivottuun asentoon enää sinne. En tiedä, mun silmään näyttää, että tuolla aika valosaa on, mutta ehkä sitä kartanlukuvaloa silti edelleen tarvii. Ja Huostila lähti nyt sitten vähän tonne omille reiteilleen, kun Kivikas tässä juostessa sitten korjailee lamppua ja yrittää samaan aikaan suunnistaa. Niin, pystyyköhän tuossa oikeasti lukemaan tuota karttaa ja nyt on tuollainen käsivalo, kun siinä on sitten käytössä varavalona. Vilkaisee tuonne oikealle, missä Anssi Huostila todennäköisesti menee. Siinä ei tamperelaisjoukkueet varmastikaan mitään kovin mittavaa yhteistyötä tee. Ei siinä ainakaan samalla äidinkielellä puhuta. Näin on ja matka jatkuu ja katsotaan millaisia tunnelmia sitten maastosta saadaan juuri sitten kun Kivikkaalla on ongelmia tuossa. Tässä oli just tuo stressihetki ton lampun kanssa ja taisi kartanluku nyt sitten vähän unohtua siinä kun lamppua piti fiksailla ja toi oli aika vaaran paikka ja se toteutui siinä. Paulila Line on hieman onnistunut ajonnalla, mutta nyt näyttää siltä, että on syöntihammas saatu päälle ja numerolla 5 juokseva joukkue. Ja leimauksen hetkellä oli 7 minuuttia 45 sekuntia ja nyt taas sieltä sitten kuka saapuu. Mutta erot ovat sellaisia, että kyllä tässä selkeästi jokainen omaa suunnistustehtävää pääsee tekemään. Ja sieltä saapuu suuremmalla numerolla, onko se Hakkaspoikkarnan paitaa, mikä tulee? Ei ole GPS-liiviä. Kyllä IK Hakkaspoikkarna siitä ottaa leiman tyylikkäästi ja ottaa terävän, melkein suorakulmamaisen käännöksen oikealle ja lähtee toteuttamaan seuraavaa väliä siellä. Niin, katsellaan, mistä seuraavassa. Takana kulkee myös muiden osuuksien suunnistajia. Heillä
tuntuu olevan suunta vähän toisaalle, mutta... Ja sieltä taas taimikosta saapuu. Siinä saimme mukavia tunnelmapaloja tuolta metsän siimeksestä, kun samalla sitten Stora Tuna on lähestymässä tällaista pidempää rastiväliä, tai oikeastaan aloittamassa sitä. Ja nyt on tuollaisen tyhjän alueen ylitys sitten edessä. Ei kai siinä oikeastaan muuta kuin pitää kompassissa suunta oikeana ja sitten loppu hahmottaa tuota sähkölinjan tukia. Ei ole ihan hirveästi muuta hommaa tuossa. Tarkalla kompassisuunnalla tielle. Tien ylityksessä rekisteröitävä totta kai, että missä kohtaa ollaanko vielä viivalla. Ja sitten seuraavanahan sieltä se sähkölinja jo tuli ja sitä apuna käyttäen kyllä rastinotto ei kovin haastava ole. Ja siinä kulkee nyt numero 17 Hagaby ja Järla tuossa perässä. Ja kyllä tuo valon määrä koko ajan tuolla maastossa lisääntyy ja se on tästä selostamon ikkunastakin havaittavissa, mutta kyllä vaihtoon saapuvilla joukkueilla edelleen on otsalamput täysin päällä. Tehdäänpä tässä vaiheessa pieni katsaus siihen, miten tuolla taustalla menee. Toiselta osuudelta vaihtoon on saatu 667 joukkuetta. Ja vastaavasti kolmannelta osuudelta on vaihtanut vasta 54 joukkuetta. Ja Navi, joka alkuvaiheessa keikkui aivan hyvillä sijoituksilla, on nyt valahtanut tuonne juurikin sijalle 54. Joona Sahola vaihtaa 23,5 minuuttia kärjen takana, myöskin alkuvaiheessa korkea ollut Lynx nyt sijalla 48 ja MS Parma 44. Topi Penttinen toi viestin 20 minuuttia kärjen jälkeen tuolta kolmannelta osuudelta. Eli kyllä siellä myöskin tällaisia putoamisia pienemmän numeron joukkueelle on tullut. Joo, se lähti hieman huonosti heti liikkeelle siinä. Ja oikeastaan 20 minuuttia on ihan valtavan suuri ero tämän tason seuroille, niin kuin Navi ja MS Parma, että se on ihan penkin alle lähtenyt tämä viesti. Ja yritetään sitten loppuosuuksilla korjata se, mitä vielä on korjattavissa. Neljännen osuuden ensimmäisen väliaikarastille odotamme sitten seuraavaksi saapuvaksi kilpailun toisena olevaa joukkuetta. Ja onko se UK Linnea? Se selviää aivan hetken kuluttua. Sieltä näkyy tuo numeroliivillinen joukkue ja kyllä se on numero 2. UK Linnea, Luka Basé. Ja kun tuo leimaushetki koittaa, niin aikaero Basélla tulee olemaan 7 minuuttia 9 sekuntia. Eli kyllä tuo Stora Tunan Ville Johanssonin alku on ollut kyllä hyvä. Ei siinä ole kuin vajaat puoli minuuttia pystynyt Luka Basé, kokenut ranskalaisuunista ja tuota eroa supistamaan. Eli hyvin jatkaa Stora Tunan Ville Johansson oman ruutunsa täyttämistä, kun 4. osuutta mennään. Joo, hänen menostaa huoku semmoinen rauhallisuus tässä väliaikarastilla ja niin kuin sanoin, niin tietää kyllä, että se ero on reilu. Ei tarvi likistää tai olla liian aggressiivinen siinä, vaan suunnistaa vaan varmasti, niin silloin se oma ruutu tulee tässä joukkueessa täytettyä. Hyvin täyttää ruutua myöskin Oa Norskan Florian Moser 7.46 ja käytännössä samaa vauhtia Ville Johanssonin kanssa. Ja sitten Pauli Leinonen Helsingin suunnistajat, Janssi Huostila Tampereen Pyrintö. Ja ei ollutkaan vielä Pyrinnön leima tuossa. Mutta Leinonen nyt 8.12 kärjen takana sijalla 4. Ihan hyvin on Pauli Leinosellakin lähtenyt liikkeelle tämä osuus. Tämä on 50 sekuntia hitaampi kuin Luka Basé tähän rastille, mutta kuitenkin ihan varmaa työtä tässä vaiheessa ja Helsingin suunnistajat edelleen 4.
Tämä on nyt oikeastaan sitten se Helsingin suunnistajan etsikko aika Leinosen ja Jussi Raasakan osuudet tässä 4. ja 5. Raasakka vasta junioreista täksi vuodeksi yleiseen sarjaan siirtynyt suunnistaja. Iko Husqvarna seuraavaksi tuohon 5. sijalla. 8.59 on nyt ero kärkeen. Martin Jerf on ollut tähän mennessä hitain rastilla käyneistä tällä alkuosuudella. Sitten KV ja Farum Tiisvilde. Ja nyt minua alkaa epäilyttää, että oliko se kuitenkin Anssi Huostila, joka siitä livahti silloin Pauli Leinosen perässä. Siinä oli pyrinnön värit, mutta katsotaan, pitääkö tuo tieto paikkansa vai onko pyrintö vasta tulossa. Brederyds 8. 9.23. Ei kyllä, nyt vasta taitaa pyrinnön värit sieltä tulla, eli onko Huostilalla ollut sitten vaikeuksia tuossa? Kyllä näin on, 9.54, eli siinä kun Kenni Kivikas teki virheen, Huostila meni omaa reittiään, mutta ei sitten kuitenkaan pystynyt pitämään tuota samaa tahtia, eli jotain siinä on hieman ollut. Kenties. Siinä ikallisten nouseva voima Tuomas Kotro-leimaa ja odotettavissa on varmastikin, että myös Kalevan Rasti pikkuhiljaa lähestyy. Nousevalla voimalla oliko Mikko Sireen tuo, joka siinä kävi? Kyllä, korjataan. Hyväksytään tällainen pieni missi tähän kohtaan aamua. Kello on 3.12 parhaillaan. Uko Komoden ja sitten Turun metsänkävijät. Siinä Kalevan Rasti. 10.47 on nyt Graham Christwoodin ero kärkeen, mutta se mikä on merkityksellistä on, että ero muun muassa Luka Pasehen ja kakkossijaan, se on vain 3 minuuttia ja 40 sekuntia, eli tuo taistelu, se on vielä hyvin tiivis. Siinä Haakapyy, jonka menoa tuossa aikaisemmin seurasimme, ja Järlahan siinä oli jossain vaiheessa selässä, mutta tässä tulee Attunda. Se Järlan joukkue taisi olla kokonaan sitten eri osuudelta. Siinä UK Koore 11.24. Ei kyllä Järla siinä tulee 17. 11.27 on Järlan ero kärkeen. Eli tuossakin tiivis letka. Joten hyvää kilpailua käydään nyt kyllä näistä sijoituksista Stora Tuunan takana. He kulkevat nyt aivan omilla luvuillaan Jesper Svenskin hurjan osuuden jäljiltä, mutta muut palkitosijat, ne ovat vielä todella hyvin auki ja tätä kilpailua päästään seuraamaan jännittävänä vielä tästä eteenpäin sitten tällä 4. osuudella, jota on tässä kohtaa taitettu 3,5 kilometriä. Pyrinnön kakkosjoukkue, Otto Simosas. Erittäin hyvällä sijalla myös Pyrinnön kakkosjoukkue tässä vaiheessa. Otto Simosas pikkusen takkuinen tuo alku ollut, on jäänyt melkein pari minuuttia Luka Paseelle ja ollut myös minuutin verran hitaampi kuin ykkösjoukkue Anssi Huostila tässä vaiheessa, mutta edelleen hyvillä sijoilla seuran kakkosjoukkue tässä vaiheessa. Linnut pitävät jo aamuista konserttiaan ja sunnuntai-aamu alkaa valjeta hiljalleen Kauhavalla. Laki ja Jukolaa viedään nyt 4. osuutta 3,5 kilometrin kohdalla ja tässä on vähän tämmöinen odottava tunnelma nyt, koska olemme tällä 4. osuudella ja tuossa käytiin kallioalueella ja näytettiin meille paljon hajontoja, mutta nyt tässä ikään kuin taas lähdetään vähän uudestaan liikkeelle. NTNUI nyt siellä 19, 13.24 on Nils Tveitten ero kärkeen. Tveitten suunnistaja sukua aikanaan silloin NTHI-väreissä Howard Tveitte vei viestiä ja otti muutaman Jukolan viestin voiton tuolla 89-luvun taitteessa.
Muistetaan hyvin Howard Veitten loppukirikamppailu Jarmo Reimania vastaan Joutseno Jukolassa 89. Se oli tiukkaa vääntöä. Tiukkaa oli vääntö myös seuraavana vuonna. Siinä oli jo sitten vähän enemmänkin joukkueita Juvalla vuonna 90 ja siitäkin loppukirikamppailusta Howard Veitte tuli ensimmäisenä maaliin. Jonkunlaista kyynärpää taktiikkaahan näissä jossain kohtaa käytiin ja pientä parran pärinääkin sen jälkeen, mutta ne ovat aikoja ne takana päin. Nyt mennään vuoden 2024 Jukolan viestiä siinä takavuosien suurseura Halden siellä 22. Simo Martomaa tuossa aikaisemmin omassa haastattelussaan kertoi, että norjalaisjoukkueiden aika oli silloin noin 15 vuotta sitten ja Halden ei ole tällä hetkellä aivan sillä tasolla, mitä oli voitto aikoinaan, mutta hyvää valmennustyötähän sielläkin edelleen tehdään ja sellainen myös kasvatuspaikka. Tässä neljännen osuuden ensimmäisen väliaikarastin tilanne vielä koottuna. Stora Tuunan johto nyt 7-0-9 UK Linnehen. OL Norska kolmantena, Helsingin suunnistajat neljäntenä ja suomalaisjoukkueesta KV Tampereen pyrintöikäisten nousee voima mahtuvat myöskin 10 parhaan joukkoon. Nouskin ero tällä hetkellä 10 minuuttia 10 sekuntia tältä sivulta Turun Metsänkävijät ja Kaleva Rasti. Sijoilla 12 ja 13 ja Pyrinnön 2 sekä Kaleva Rastin 2. Guillem Habergorn. He käyvät hyvää taistelua sitten tuosta kakkosjoukkueiden välisestä paremmuudesta. Tältä sivulta sitten Lahden suunnistajat ja Kalevan Rastin kolmosjoukkue. Eli kyllä Kalevan Rastillakin tason laajuus on hyvä. Nyt vain pitäisi se terä jälleen hioa siihen, kun oli voittovuosina, vai millä ajatuksilla, Antti, olet myöskin ollut Kalevan Rastin valmennuksessa mukana? Ilman muuta näin on, että yritys on tietysti kova ja paljon urheilijoita, niin kuin nähdään, niin kolmosjoukkuekin on erittäin hyvillä sijoilla, mutta sellaista ehjää joukkuesuoritusta on haettu pitkään ja sitä ei ole vielä tullut. Uskotaan siihen, että joskus se vielä tulee. Tässä on mielenkiintoinen tämä kolmosjoukkue, että siellä lähtee itse asiassa seuraavalle osuudelle sitten Jarkko Huovila, mies, jolla niitä ehjiä joukkuesuorituksia ja sitä myöten Jukolan Viestin voittojakin on taskussa jonkin verran. Ehkä vauhti ei ole enää sitä, mitä se parhaimmillaan oli, mutta ihan varmaan hyvillä sijoilla ja mielenkiintoisessa paikassa pääsee sitten seuraavalla osuudella maasta. Taitosuunnistajien Aatelia ja Jarkko Huopilahan kuuluu siihen porukkaan, joka siellä Haldenissa myöskin niitä suurviestivoittoja aikanaan otti. Näin etenee viesti ja olemme sitten seuraavalla väliaikarastilla tällä neljännellä osuudella. Ja tämä rasti on nimeltään Salo 6 kilometrin kohdalla. Ja sieltä kuuluu ääni, että tuolta tulee ja näin valo nousee tuolta mäen reunan takaa. Siinä ei kovin iso nousu ole, mutta sen verran, että valo juuri tuonne hetkeksi peittyi. Näin on Ville Johansson lähestymässä tätä neljännen osuuden toista väliaikarastia ja tällä rastilla onkin sitten aika paljon vähemmän nyt jälkiä tällä hetkellä. Siinä pienellä notkolla leimataan ja sitten poistutaan. Ja rauhallista työtä tekee tämä Stora Tuunan neljännen osuuden viestinviejä. Jukolan kylällä tapahtuu ja Joelilla on siellä jonkunlaista kalsariasiaa. Mennäänpäs kuulemaan, mistä on kysymys. Suurin piirtein 14 tuntia sitten täällä pärjäs T-paidalla. Nyt on pitänyt laittaa ihan kunnon takkia päälle, pitänyt laittaa pitkät kalsarit, laittaa pipo päähän ja hanskat käteen. Täällä ollaan siellä 8-7 asteessa. Itse asiassa me käytiin tuolla paikallisessa urheiluliikkeessä. Täällä on tämmöinen urheiluliike tuotu tänne paikan päälle vähän kyselemässä, että onko pitkiä kalsareita ja muuta kerrastoasuja mennyt kaupaksi, niin sanottiin, että yllättävän vähän. Se kertoo siitä, että jotka Jukolaan tulee, niin tietää kyllä mihin on tulossa ja kyllä sen osoittaa myös tämä näky. Täällä on hyvin varustautunutta porukkaa katsomassa jännittävää kilpailua ja tuolla on tuo screeni, josta kilpailua pystyy seurata.
Studiossa on erittäinkin tuttu mies, Yleltäkin tuttu Janne Salmi, joka on kyllä erityisen tyylikkäänä täällä, ei niinkään tuommoisessa, miten se nyt sanoisi, lämmitysasussa, mutta hyvin tarkennet, koska tulit juuri metsästä. Miten meni? Kiitos, meni ihan mukavasti. Oli uudenlainen kokemus lähteä jossain siellä 500 suurin piirtein ja ehkä se on just se tunnelma, mikä Jukolaa, niin moni tykkää siitä niin paljon, että tähän astisessa elämässä, mä oon 30 kertaa juossut Jukolla, niin silloin on ollut aina niin kuin täysi yritys päällä ja nyt oli vähän semmoinen nautiskelufiilis. Oli tosi kiva. Tänään on vähän muisteltu menneitä voitohetkiä ja tehdään niin myös sinun kanssa. 30 vuotta sitten Turun suunnistajat voitti Jukolan Viesti ja silloin myös tuon himoitun tuplan eli myös Tiiumiilan. Mitä muistelet tuota 30 vuoden takaista voittoa? Toki niitä on sen jälkeenkin tullut, mutta juuri sitä voittoa. No kyllä se oli, silloin kun mä olin lapsi ja nuori aikuinen, niin Jukola oli se suurin ja kaunein suunnistuksessa, isompi kuin MM-kisat. Ja se johtui siitä, että sillä oli niin pitkä historia, silloin tuli näitä rastivuosikirjoja ja suuria suunnistusteoksia. Mä olin kahlannut ne kaikki läpi ja sen lisäksi Jukolasta tuli tunnin TV-lähetys aina sitten sunnuntaisin. Ja se oli, se suunnistuksen suurin fame, mitä saattoi Jukolan kautta saavuttaa. Ja mä olin siitä Jukolan menestyksestä ja voitosta unelmoinut jo varmaan 10 vuotta. Ja tosiaan se oli se vuoden tärkein kisa ja sitten sen lisäksi meidän joukkueessa olisiko meitä ollut 4 vai 5, jotka oli kasvanut pienestä asti yhdessä. Oltiin aina oltu Turun suunnistajissa ja oltiin yhdessä treenattu ihan pikkunappulaista asti, niin kyllä se oli aivan valtava suuri juttu. Miten iso asia se silloin oli seuralle? No olihan se seuralle. Turun suunnistajat oli voittanut Jukolan kerran aikaisemmin, ei kun oli ollut toinen 60-luvulla ja sitten kun meillä oli todella paljon niitä nuoria kavereita ja siinä oli iso tukijoukko ympärillä ja kova hehkutus, niin olihan se ihan valtava iso juttu. Ja sitä paitsi vuotta aikaisemmin oltiin jääty toisiksi, mikä oli sinänsä kyllä kova juttu, mutta kyllä meillä jäi siitä paljon hampaankoloa kuitenkin, että haluttiin oikeasti voittaa ja se oli iso juttu koko seuralle. Stora Tuuna näyttää olevan menossa kohti tuota tuplaa voittoa. Miten vaikea sen saavuttaminen on? Ei Stora Tuunalle, vaan ylipäätään. Se ei näytä olevan nykyisellä Stora Tuunalle kovinkaan vaikeaa. Valitettavasti erot on nyt kasvanut aika isoiksi, ja Stora Tuunan varsinkin Svenskin veljekset, koko joukkue, koko seura, he on pystynyt hiomaan ton tekemisen kyllä aivan huipputasolle, että se näyttää olevan heille nyt helppoa, kaikille muille se on vaikeaa ja vaikeaa se oli silloinkin, että sitä tapahtuu aika harvoin, en muista juuri koskaan sitä ei tapahtunut silloin 90-luvulla, 2000-luvulla, että ehkä Kalevarasti Halden on joskus ottanut tuplan, mutta ei niitä montaa ole. Te olitte tuolla Tiiumiilan voitokkaalla 94 joukkueella nyt Tiiumiilassa tänä keväänä. Jukola ette ihan saanut porukkaa kasaan, mutta ajatuksia on sitten ehkä 2 vuoden sisällä koota porukkaa uudestaan. Ilmeisen jäljen se on jättänyt tuonne muistoihin ja sydämeen nämä kokemukset. On se jättänyt. Että kyllä oli ihan mahtavaa nyt kun saatiin Tiiumiilaan porukka kasaan, niin en ole nähnyt kovinkaan paljon viimeisen 10-15 vuoden aikana. 2-3 ei ole suunnistanut juurikaan tällä vuosituhannella, mutta kun päästiin yhteen, meillä oli muutama Teams-palaveri ja sitten kun siellä Ruotsissa nähtiin, yksi tuli suoraan Kiinasta sinne ja yksi Espanjasta ja yksi Tanskasta, niin ihan kuin 30 vuotta olisi pyyhkiytynyt pois. Oli aivan uskomattoman hienoa ja tosiaan 2 vuoden päästä yritetään nyt saada sitten kaikki 15 Turun suunnistajia ja Jukolan voittajaa kasaan ja 2 joukkueella rymytään sitten tuolla Kotkan suunnalla, toivottavasti. Hyvä, kiitos Janne ja nauti vähän tästä pitkästä aikaa erilaista Jukola loppuyöstä. Kyllä, kiitos. Ja kyllä Jannellakin tuo jalka tänään on ihan hyvin noussut tuolla omalla osuudella. Hän juoksee miti joukkueessaan, kun aloitti hiihtäjä Katri Lylynperä. Vaihtoi siellä 514 ja kun Janne oman toisen osuutensa jälkeen vaihtoi kurvasi, niin sijoitus oli 292. Osuussijoitus tässä vaiheessa 174. Kyllä se ihan jo tuonikäiselle miehelle on kelpo suoritus ja hienoja muistojahan nuo ovat ja
tuo nostalgiajoukkue tuo Tiumila-voiton jälkeen. Sen menoa seurattiin keväällä kyllä tiiviisti. Kilpailu etenee siis 4. osuudella. Tuolla 6 kilometrin väliaikarastilla on käynyt tämä tuplan tavoittelija Stura Tuuna ja Ville Johansson. Ja 6,5 minuuttia on kulunut tällä hetkellä, eikä muita näy, ei kuulu. Uko Lineetä sinne varmasti hetken kuluttua odotellaan. Ja tässä tuo rasti, joka kantaa siis nimeä Salo. Ja nyt on jo silmin nähden sitten valoisaa. Eikä lamppuja varmaan tämän jälkeen enää tarvita. Alkaa nyt olemaan jo päiväsuunnistusta tämä meno, että yön pimeys on hävinnyt ja sitä myöten lamput voidaan sammuttaa ja Kenny Kivikäskin voi sammuttaa sen käsilamppunsa. Hyvin hän kyllä sen jälkeen korjasi tilanteen ja pääsi hieman eroon siinä Tampereen Pyrinnöstä, jonka kanssa sitä alkumatkaa taittoi. Sieltä saapuu Luca Basé, ranskalaissuunnistaja. Viime vuonna vahvaa työtä tuolla Porvoo-Jukolassa, mutta ei ole pystynyt hän samaan vauhtiin kuin Ville Johansson. 7.34 on nyt tuo ero. Nojaa vaihdosta 2 sekuntia nopeampi kuin Johansson, mutta tuossa edellisellä väliaikarastilla. Nyt nähdään tässä aika raskasta maastopohjaa, että Luca Basé siellä reisiä myöten suopursussa kahlaa menemään ja joutuu vähän käyttämään lonkakoukista ja reippaammin tuossa juostessa. Voi olla, että hänellä joku virhe tässä sektorilla tuli, koska hän oli kuitenkin alkumatkasta saavuttanut Stura Tuunaa ja tässä sitten taas Lineen perässä olevat joukkueet on mielestäni saavuttaneet Luca Baséta. Ja siinähän tulee Helsingin suunnistajat ja Pauli Leinonen, ero nyt 8.17 ja 5 sekuntia on tullut lisää eroa Ville Johanssoniin, mutta on tosiaan Luca Baséhen saanut kiinni. Sitten OL Norskan, Florian Moser jatkaa kyllä edelleen hyvää tahtia. Daniel Hupman haastattelussa totesi, että nyt on sitten juniori kovassa paikassa, mutta tuota paikkaa hän täyttää kyllä miehen lailla. Hienoa työtä tekee OL Norska, kuin myös tietenkin Helsingin suunnistajat. Edelleen siinä kärkikolmikossa ja 3 osuutta vielä tämän jälkeen jäljellä. Nyt odotellaan jo sitten Stura Tuunaa tänne seuraavalle väliaikarasti. Kivirasti, nimeltään siis kivi. Kuten Vellojen viestissä totesimme, niin itse rastiympyrässä ei ole yhtään kiveä, mutta tuo kivistön tila tai talo, joka tuossa lähistöllä on, niin Roope Näsi kertoo, että siitä tuo nimi tälle rastille on poimittu. Ja kyllähän tuossa jälkeen alkaa olemaan rastipukin ympärillä, mutta nyt melko tyhjään maastoon pääsee sitten Ville Johansson tässä taivalta taittamaan, kun edellisen osuuden suunnistajia ei tällä rastilla ole näkyvissä. Edelliseltä väliaikarastilta voi sen verran kertoa, että nyt siellä on käynyt IKHP, Farum Tiisvilde ja myös KV noin reilut 9 minuuttia kärkeä jäljessä. Harvinaisen tasainen on nyt muuten tämä osuus, kun katsotaan noita osuusaikoja tuossa kohtaa, niin siellä ei oikeastaan juuri eroja ole, ollaan lähes samalla minuutilla. Oikeastaan IKHP Husqvarna on ainoa, joka on vähän enemmän jäänyt. Sitten Kaleva Rasti tulee 8. Turun Metsänkevät 9. kun kuvassa leimaa Stura Tuuna. Jo 7,4 kilometrin kohdalla Ville Johansson poistuu saman tien sitten sujuvalla tavalla tuosta samoja jälkiä, mitä naiset päivällä saapuivat ja mitä ovat sitten tuossa jo ensimmäisenkin osuuden viestiviejät käyttäneet. Kaleva Rasti ja Turun Metsänkävijät tosiaan kävivät tuolla reilu 10 minuuttia kärkeä jäljessä. Siellä Graham Christwood on tähän asti osuuden nopeimpana saanut hyvän rytmin päälle. Eka väliaika oli vähän jäänyt, mutta nyt on kyllä kiristänyt selkeästi tahtia. Ja siinä Luca Basé, ranskalaissuunnistaja, vie nyt Uko Lineen viestiä tällä hetkellä kilpailussa kakkossijalla. Kuitenkin tuon 7,5 minuuttia johtavan takana.
Heillä on sitten mielenkiintoinen nimi tuossa 5. osuudella, Janis Bonek, joka löi itsensä läpi vuosi sitten Sveitsin MM-kilpailussa. Löi myös päänsä puuhun keväällä Skotlannin leirillä ja joutui tästä syystä jättämään tiumilan väliin. Että siinä jonkunnäköinen aivotärähdys ilmeisesti tuli ja oli hetken aikaa loukkaantuneena, mutta nyt on päässyt sitten taas vauhtiin ja viime kesän MM-mitalisti tosiaan ja on erittäin vahva nimi varmasti tällä 5. osuudella, mikäli on jo lähellä huippukuntoa. Mielenkiintoista drone-kuvaa tästä väliaikarastista tässä. Ja sieltä koitamme sitten hahmotella myöskin, missä suunnistajat tulevat vielä. Lamput todennäköisesti päällä ovat, vaikka tuo maalaismaisema alkaa olla kyllä tämän aamun valaistumisen myötä jo sellainen, että ei ylimääräisiä valoja tarvita siellä. Luka Basekin näyttää kyllä jo sammuttaneen tuon lamppunsa. Tässä tullaan nyt tuota polkuuraa pitkin ja kohta sitten lähdetään siitä suuntaamaan kohti tuota kivirastia. Edellisellä väliaikarastillahan tuo aikaero oli siis tuon 7,5 minuuttia. Tässä nähdään Luka Base hyödyntää siinä edellisten osuuksien uraa. Tämä olisi aika keljua aluetta mennä ensimmäisenä sinne, mutta siinä oli ihan mukavan näköinen polku hänellä alla. Ja kun kärki menee tuolla 4. osuutta, niin vielä vaihtoon saapuu myöskin ensimmäisen osuuden kilpailijoita. Mennäänpä kuulemaan vähän, millä mietteillä siellä ollaan. Sakari Kekki, Rantasalmen urheilijat, pääsitte maaliin 4 tunnissa. Mitä te olette tehneet? Se oli tavoite, 4 tuntia ja itse asiassa olin kärjen kanssa yhtä aikaa sille puolivälissä, mutta se oli toisen osuuden kärki. Siinä vaiheessa oli aika huippu olla siinä, kun kärki meni, siinä oli 1. numero ja 3. numero ja muuta siinä yhtä aikaa rastilla. Niiden perässä vähän aikaa, ihan sama kuin 50 vuotta sitten mentiin kärjen mukana, jousti itsekin sen kärjessä, niin tuli tämmöinen nostalgia-olo. Kun nyt tuli 59 Jukola peräkkäin, niin se oli pientä nostalgia muistelua siellä. Mitä kaikkea olette nähneet nyt matkan varrella? No ihan siellä sekä ihan tällaista, joka ihmettelee, että onko tämä kolmio se K-paikka, ja sitten niitä huippuja, jotka menee aivan hurjaa vauhtia, ja siltä väliltä ihan kaikkea. Mitä viette teidät tänne sitten? No toiset kerää postimerkkejä, toiset pongaa lintuja, minä pongaan Jukolan viestejä. Ihanaa, kiitos tästä. Kiitos. Melko kunnioitettava saavutus, 59 Jukolaa. Ja tässä ollaan sitten vasta Jukolan viestien keruun alkutaipaleella olevan uuden norskamiehen kyydissä, mutta komean näköistä askelta. Jaha, ja siitä sitten lähti koko juomapöytä melkein mukaan. Nyt on voimaa ja tunnetta. Otti rivistön juomaa, en tiedä ehtikö hörpätä ensimmäistäkään, mutta siinä on kyllä vauhti päällä. Ja täytyy vielä todeta tästä Sakari Kekistä, jolla on tosiaan kunnioitettava määrä Jukolan viestejä vyöllä, että hän sattuu olemaan isäni vanha joukkuekaveri tuolta Kuusankosken urheiluseurasta 60-luvulta. Ja asiantuntija Antti Harjun isä Timo Harju tunnetaan myöskin Jukola-voittajana vuosi 1983 ja Selänpään lentokenttä silloin Vehkaiden Veikot otti voiton. Näin se on. Suunnistajat ovat yhtä perhettä, ovat sitten Jukola-voittajia tai Jukola-keräilijöitä. Kaikki tyynni. Ja siellä seurataan tapahtumia iloisella mielellä sunnuntai-aamussa ja tunnelma on korkealla ja kyllä se varmasti tällä hetkellä kaikkein korkeimmalla on Stora Tuunan leirissä, koska Ville Johansson on suoriutunut tästä osuudestaan erinomaisesti ja hänen jälkeensä sitten Henrik Johannesson on lähdössä tuonne 5. osuudelle. Mutta Luka Base on pystynyt nyt sitten nipistämään tuota eroa kyllä huomattavasti pienemmäksi. Onhan se toki vielä merkittävä 5.47, mutta tähän tullessahan sitä oli kuitenkin jo
puoli minuuttia. Tuo oli merkittävä niisto tuossa pätkällä. Siinä saattoi olla hajontaa. Ei nähty, miten Stora Tuna toteutti tuon sektorin, mutta Luca Pase toteutti se huomattavan paljon nopeammin. Taustalla tuo mittelö sitten näistä seuraavista sijoista on se, joka meitä myöskin suomalaisittain kiinnostaa. Näin nähdään myöskin vähän karttakuvaa, eli Stora Tuna lähestyy jo tätä toisiksi viimeistä rastia. Tuossa on yksi rasti vielä ennen, eli tuo rasti 19. Siihen on melko helppo tukeutua tuohon Ville Johanssonin tulosuunnassa vasemmalla puolella olevaan aukkoon ja kuvion rajaa, jota sitten voi peilata, kun tuota kiveä lähestyy. Mutta tuossa tuo soistuva on juuri sellaista todella korkeaa varpua. Toki sinne varmasti jo jonkunlaisia uria on syntynyt, kun siinä on juostu sekä päivällä Venlojen viestissä että nyt Jukolan viestissä vähän samoja seutuja. Joo, siitähän Venlojen ratojen alku kulki läpi ja tuossa varmaan menee paljon polkuja. Myös Jukolan viestin avausosuus taisi kahlata tuon metsikön läpi, eli se oli itse asiassa täynnä uraa. Stora Tuna valitsee siinä varman reitin kuviorajan kautta, mikä on varmasti järkevää tässä asemassa, missä hän juoksee selkeässä johdossa, ja varmaan on ohjeistettu, että ilman riskejä, kun vedät läpi, niin hyvä tulee, ja hyvä on nyt tulossa kyllä. Kyllä on tulossa todella hyvää. Toki pieni toivon kipinä sieltä syttyy, kun Luca Pase oli tuota eroa pystynyt kaventamaan, ja jos katsotaan sitten Lineen tuota loppua tässä vaiheessa, Janis Bonekin jälkeen Oskar Hagström ja sitten Albin Riedefeldt. Minkälaisia ajatuksia herättää, onko siinä minkälaista mahdollisuutta haastaa sitten Stora Tunaa, kun siellä vielä ne kaksi kansainvälistä svenskia on jäljellä? En usko, että on mahdollisuuksia, mutta Line on kyllä aika tukevasti nyt kakkossijassa kiinni ainakin tällä hetkellä. On heillä hyvä loppu, mutta ei yhtä rautainen kuin Stora Tunalla. Tuolla kolmannella väliaikarastilla ei ole käynyt vielä muita UK-Lineen jälkeen, ja näyttäisi siltä, että tuo aikaero sitten taaksepäin on myöskin kasvamassa. Pauli Leinonen ja Florian Moser olivat tuon noin 8 minuuttia 20 sekuntia Stora Tunaa perässä, ja juuri sinne sitten Pauli Leinonen saadaan kolmantena 8.38, ja Kalevan rasti on noussut nyt upeasti neljänneksi. Graham Christwood tekee huikeaa juoksua. Graham Christwood, hän ei ole juurikaan hitaampi kuin Luca Pase, ja on koko ajan tätä loppua kohti pystynyt kiihdyttämään ainakin näihin joukkueisiin verrattuna, joiden kanssa hän on tuossa tähän asti kamppailut. Mutta kärkisuunnistaja on jo toisiksi viimeisellä rastilla, eli Stora Tunan Ville Johansson, jonka arvioimme etukäteen heikommaksi lenkiksi tässä joukkueessa. On suoriutunut hyvin, tehnyt tuota varmaa työtä yksin kärjessä. Emme ole toki paljon karttakuvaa nyt tältä osuudelta nähneet, että voisimme arvioida hänen suoriutumistaan, mutta kellon perusteella ei mitään isoa virhettä ole tullut. Ehkä tuossa toisen ja kolmannen väliaikarastin välissä jotain on ollut, koska siinä Luca Pase on pystynyt tuota aikoerää supistamaan. Toki muut eivät ole pystyneet juuri pääsemään lähemmäksi nyt Christwoodia lukuun ottamatta. Samalla voidaan tuoda taustalta kertoa, että IKHP Husqvarna sekä Farum Tiisvilde, UAN Norska ja UK Kolmoden ovat myöskin käyneet. Ja nyt juuri Turun metsänkävijät 10 minuuttia kärjestä, eli hieman Norskan nuori mies on joutunut taipumaan, mutta aikaero silti kuitenkin varsin pieni noihin palkintosijoihin. Siinä Stora Tuna ottaa leiman tuosta viimeiseltä rastilta aidan kulmasta ja kiihdyttää sitten vielä tuon loppukirin ennen vaihtoleimausta. Näin Ville Johansson on urakkaansa saanut aivan hetken kuluttua päätökseen ja lähettää sitten Henrik Johannessonin tuolle 5. osuudelle, joka on pituudeltaan myöskin 9,5 kilometriä. Ja käytännössä aika lailla valoisaa osuutta siellä on tarjolla lähteville kilpailijoille. Stora Tunan vahva ote se pitää edelleen myöskin tässä 4. vaihdossa.
eikä ole epäilystäkään, etteikö se jatkuisi yhtä vahvana. Tämä on toki hieman tylsää muiden kannalta, mutta ei tämä sattumaa ole. Joukkue on 4 kertaa peräkkäin voittanut, he osaavat tämän homman ja vaikka niin sanottuja maajoukkuesuunnistajia ei loppujen lopuksi niin valtavaa määrää tässä ole, mutta kun nämä runkopelaajatkin ovat aivan huippuluokka ja pystyvät aina oikeassa paikassa tekemään nämä huippusuoritukset, niin siitä se sitten rakentuu tämä menestyskonsepti. Ja siitä Henrik Johannesson saa kartan ja säntää sitten tuolle 5. osuudelle ja varmasti tovin päästä pääsemme sitten kuulemaan millaisilla ajatuksilla Ville Johansson tuon 4. osuuden jälkeen on. Kaikista ennakoista ja juoksijahaastatteluistakin on paistanut läpi semmoinen tietynlainen hyvin vahva itseluottamus joukkueella sitä omaa tekemistä kohtaan ja semmoinen rauhallisuus. Pojat on painottanut aina, että eihän siinä, että sen kun vaan ottaa lunkisti, niin se suunnistuskin sujuu ja totta kai teknisiä asioita ajatellen keskittyy hyvin vahvasti siihen kompassin käyttöön tuolla maastossa, niin se sujuu kyllä hyvin. Ville Johansson, du sa när du kommer framför kameran här att du är inte van vid det här, var man ska ställa sig och så. Hur är det? Ja, det är nytt för mig. Jag har varit med och löpt i täten förut, men det här var ju något alldeles extra. Du är den enda i laget som inte har vunnit Jukola-kavlen tidigare. Vad har de berättat för dig om hur det ska vara? Ja, nej men jag kom till Tuna nu i höstas och det är ett jättestarkt lag och jag är tacksam för att få möjligheten att springa den här sträckan. Och, det är Nynäst, men vi ska inte ta någonting för givet. Men det ser jättebra ut. Hur känns det för dig just nu? Ja, det känns jättebra. Jag höll mig till planen. Försökte trycka på där det gick, men annars så höll jag mig säker och tog något extra kartstopp då. Vad tror du om lagen nu? Nej, de är jättestarka. Jag hade inte velat ha 3 andra löpare i världen på de sista sträckorna, så det är grymt bra. Grattis! Tack! Ville Johansson siinä kertoi, että hän oli uusi seurassa ja tietenkään ei ollut ennen tämmöiseen paikkaan päässyt, mutta hoiti kyllä hienosti ja sanoi, että otti varmasti muutaman ekstra pysähdyksen siellä, missä se oli tarpeen ja toisaalta yritti sitten taas puristaa siellä, missä siihen oli mahdollisuus ja pysytteli suunnitelmassa koko suorituksen ajan ja oli tietysti tyytyväinen tähän asti. Hän on voinut vain kuvitella, miltä tuntuu juosta Jukola-viestin kärjessä tai ehkä kaverit on kertonut, mutta nyt tämän jälkeen hän kyllä tietää sen jo itsekin. Vakuuttavasti etenee kyllä Stora Tuunan viesti ja kohta nähdään sitten mikä se aikaero on. Kun UK Linne saadaan tuonne ensin toisiksi viimeiselle rastille ja sitten myöhemmin vaihtoon. Tuolla edellisellä väliaikarastillahan Luka Pase oli pystynyt tuota eroa hieman supistamaan. Se oli silloin 5 minuuttia 47 sekuntia. Ja sieltä tulee ranskalaissuunnistaja. Jälleen on pystynyt sitten 17 sekuntia lohkaisemaan. Ja kuinka irtoaa vielä loppukiri sitten Basella tuonne vaihtoon. Loppua kohti kiihdyttäen on tämä Luka Basen suoritus mennyt. Siellä välissä ehkä joku pieni virhe tuli, koska hän yhdellä väliaikojen välisellä sektorilla jäi lisää Stora Tuunalle, mutta sen jälkeen nykäisi kyllä aika vahvan vedon tähän loppuun ja on ottanut siitä erosta jonkin verran pois, mutta kyllä se aika turvallinen edelleen on. Kyllä se ehdottomasti on ja kun sitten nämä Stora Tuunan jäljellä ovat 3 suunnistajaa ovat niitä, jotka ovat kokeneet tuon voiton ja osaavat voittaa, niin vaikeahan tuolta on pystyä lyömään kiilaa tuohon voittoa ajatellen, mutta Janis Bonek, itävaltalaissuunnistaja, 24-vuotias ja tosiaan MM-kisoissa nappasi viime vuonna Sveitsissä pronssia keskimatkalla. Hän lähtee kohta jatkamaan viestiä, jonka Luka Pase nyt tuo. Ja
Luca Baseen jälkeen odotuksessa on, että nähdään sitten suomalaisseurojen väriä loppusuoralla, kun Helsingin suunnistajat ja Kalevan Rasti alkavat myös pikkuhiljaa lähestyä tätä lentokenttäaluetta. Edellisellä väliaikarastilla eroa oli Leinosella 8.38 ja Graham Christwoodilla sitten 10 sekuntia enemmän. Lopulta tuo ero on 5.34, kun Luca Basee vaihtoon saapuu. Siinä nähdään Kalevan Rastin Graham Christwood juoksukameran kuvassa. Hänkin jo varsin kokenut suunnistaja. Viestin maailmanmestari vuodelta 2008 Tsekistä Graham Christwood on tehnyt hienon suorituksen kyllä tänään. Brittisuunnistaja Kalevan Rastissa nyt tällä osuudella on parantanut kyllä osakkeitaan, jos mietitään tuota lähtötilannetta tälle osuudelle, niin Kalevan Rasti oli 10.25 kärjen takana, kun Maxim Roturier toi viestin siellä 12 ja nyt näyttäisi siltä, että Christwood on tuomassa viestiä kolmantena vaihtoon. Pikkuisen ehkä alkaa jo jäykistyä, sanotaanko näin. Mies taitaa olla jo pikkuhiljaa 40, mutta loistava suoritus on takana ja ei se välttämättä ole ihmekään, että tässä vaiheessa alkaa jo vähän matka painaa, mutta voi olla kyllä tyytyväinen. Aivan ehdottomasti ja kyllä tuossa vielä semmoista iskua tuossa juoksussa on, vaikka se vähän tuommoista alapainoista rupeaa olemaan, että pikkuhiljaa tuo hake se ei ole mitenkään miellyttävää juosta, kun se on pikkusen tuosta kuran ja märän maan pehmentämään, niin siinä pyritään hakemaan kyllä tuota linjaa aika läheltä tuota aitaa ja kovaa maata jalkojen alle. Christwood on pikkuhiljaa lohkonut tuota eroa pienemmäksi ja nyt kun hän vaihtoon saapuu, niin katsotaan mihin se sitten lopulta asettuu. Graham Christwood lähettää sitten tuonne 5. osueen Lauri Nenosen, keskimatkaa Suomen mestari viime vuodelta, ja minkälainen mies Nenonen sitten tälle osuudelle on? Parhaimmillaan yksi tämän osuuden kovimmista. Uskoisin näin, että Laurilla vauhtia ainakin riittää. Jos vielä malttia on niissä kaikkein vaikeimmissa paikoissa, osaa tehdä niin kuin Ville Johansson, eli hidastaa silloin, kun on erittäin teknistä, niin silloin varmaan lopputuloskin on hyvä. 8.20 on tuo Kalevan Rastin ero kärkeen vaihdossa. Christwood sai vielä nipistettyä tuossa Luca Baseen päänahan näissä osuusajoissa. Tuli vielä vauhdikkaammin tätä loppua. Kyllä, 3 sekuntia hän on nopeampi kuin Luca Basee tällä osuudella. Ja sitten Pauli Heinonen, Helsingin suunnistajat, on seuraava joukkue, joka meillä on odotuksessa. Ja tässä nähdään sitten hieman erilaista reitin valintaa tuohon rastille 19. Pauli Leinonen siinä ihan turhaan menee tonne isommalle polulle ja ajaa vielä ohi tuosta rastista numero 19. Tarpeeton pummi tähän loppuun. Kaikki pummit on toki tarpeettomia, mutta hän oli Graham Christwoodin kanssa yhdessä, kun lähestyttiin tuota rastia 19. Ja nyt sitten vaihtoon tulee jonkun näköinenkin ero. Siinä Pauli Leinonen kaartaa nyt loppusuoralle. Myöskin Turun metsänkävijöillä hieman vaikeuksia tuossa 19 rastilla. Ritsi Spectors tulee tuolta oikealta puolelta ja tekee tuommoisen takakoukkauksen. Tuo kivi on yllättävän paha tuolla tyhjällä alueella sen suopursuvarvikon keskellä ja saattaa yllättää nyt suunnistajia. Näin siis Pauli Leinonen 4. vaihtoon Helsingin suunnistajat. 9.30 on tuo ero ja kyllä sitä sellainen 50 sekuntia tuli lisää Ville Johanssoniin tuolta kiviväliaikarastilta ja sitten menemmekin tuonne haastatteluun jälleen kuulemaan viestinviejien mietteitä. In som 2 efter den här sträckan, hur känns det nu? Ja, men det känns okej. Jag hade hoppats att
kunna springa lite bättre. Jag gjorde en dålig mittparti där, kanske tappade 1,5 minut. Men annars var det helt okej. Ja. Det är stabilt, så som jag skulle göra. Så, ja, inte perfekt, men helt okej. Du tog in 2 minuter på ledarna, Stora Tuna. Visste du det? Nej, jag hade ingen aning, men ja, det är bra, men jag tror att vi hoppades på lite mer. Ville sprang jättebra, så han gjorde det kanon där i tät med pressen. Och, så jag hoppades att jag skulle kunna ta lite mer. Men fint är det. Tack så du. Ja, tack. Kyllä Luka Pase antoi sinne täyden tunnustuksen Ville Johanssonille. Se olisi toivonut, että tuo ero olisi ollut vähän pienempikin. Oli kuitenkin kohtuullisen tyytyväinen suorituksensa ja se, minkä mekin tuolta väliajosta arvioimme, että tuo keskisektori meni heikommin. Juoksu oli kuitenkin tasainen ja aikaero on iso. Toki toiveissa olisi pienempi ero, mutta nyt tuo on se tilanne ja tosiaan Ville Johansson sai kyllä kehut Luka Paseelta. Nyt on sitten tiukkaa nippua saapunut vaihtoa tuossa UA Norska, Tampereen Pyrintö, JKHP Husqvarna, KV, Haakapy ja Bredaryds ja siihen vielä UK Kolmoden myöskin. Ja siellä Pyrinnön Aleksi Niemi odottaa juuri karttaa. Anssi Huostila tuo viestin ja sitten meillä myöskin haastattelussa Kalevan Rasti ja Graham Christwood. Graham Christwood. Kalevan Rasti is now on 3rd place. You had an amazing leg. What would you say yourself? Yeah, I'm really happy. I was nervous because I'm getting old and there's a lot of running on the flat and in the fields. But I just kept my speed, took my controls. Our team plan is to make it safe, secure into the control. So I did that every control. I had one bad control where I got stuck in some green. Otherwise, I am totally satisfied. That's what you should be. Thanks, Graham. Thank you very much. Graham Christwood oli tyytyväinen. Pelkäsi hieman etukäteen sitä, että kun paljon on juoksuja tasaista ja hän on tulossa vanhaksi ja hitaaksi. Yksi rasti oli vähän tuottanut hankaluuksia, mutta tuo Kalevan Rastin taktiikka tarkalla suunnistamisella ja varmoja valintoja, se toimi tänään. Ja kyllä Christwood teki hyvän juoksun ja nosti nyt Kalevan Rastin entistä paremmin taisteluun jopa tuosta sijoituksesta numero 2, eli eihän tuo ero kuitenkaan Lineehen mitenkään mahdoton ole ja matkaa on kuitenkin vielä jäljellä erittäin paljon. Because we saw your accident with your light, can you tell a little bit what happened and how did it affect to your orienteering? Well, I fell down and hit my head. Then realized, okay, the lamp is not on me anymore. And yeah, it made a mistake to the second control, but yeah, maybe I had to keep myself a little bit calm and not hurry so much. I was like, yeah, running with the others. But yeah, in some thicker places it was hard to read the map and definitely it affected, but not so much. And then probably was it lucky for you that the light, the morning was already, the sun was already up and you didn't need the light anymore that much? Yeah, definitely I was lucky about this one. But otherwise it would have been very hard. Yeah. Yep. Yeah. Okay, thank you. Thank you. Ja Kenni Kivikas siinä kertoi, että juuri siinä missä olimme hänen kyydissään tuolla maastossa, hän löi päänsä ja huomasi, että lamppu ei enää toimikaan teolle päässä ja sitten olikin vähän hankalampi tilanne ja siinä tuli tuo pieni virhe ja yritti rauhoittaa itsensä ja joutui ehkä ottamaan hieman varmemmin ja tiheimmissä paikoissa tuo valoisuus sitten oli vähän haaste. Hänen onnensa oli niin kuin Niina tuossa kertoi, että kun aurinko oli jo kuitenkin nousemassa, niin tuota valoa riitti sen verran, että ei isompia ongelmia ollut. 4. vaihto on siis saatu nyt kärjen osalta päätökseen ja kärjen takana, vaikka aikaerot ovat isot, niin kilpailuhan jatkuu. Antti Harju itse asiassa varsin tiukkana. Kyllä, kakkosia osalta ainakin. Tässä nyt Uko Linellä on hyvä ote siihen, mutta Kalevan Rastin johdolla siellä takaajat on kuitenkin väijymässä, sanoisinko iskuetäisyydellä ja tuossa oikeastaan paljonkin joukkueita on noin 10-13 minuuttia kärkeä jäljessä, eli sijoitukset 10 parhaan joukkoon, niin ne on kyllä täysin auki.
Tässä tuo 4. vaihdon tilanne Stora Tuunan johdolla siis edelleen mennään ja suomalaisittain Kalevan Rasti nyt 3. Helsingin Suunnistajat 4. Tampereen Pyrintö sijalla 6. KV 8. Niin vain KVkin on sieltä jälleen hivuttautunut tuonne kymppisakkiin, niin kuin on todettu, että suurviestien joukkue tänä vuonna ei suomalaisia tiimissä mukana. Sitten tältä sivulta sieltä 13 Turun Metsänkävijät, 11,5 kärjestä, ikäisten nousee voima siinä tuntumassa ja Tampereen Pyrinnön 2 jatkaa myöskin vahvasti. Otto Simosas vaihtaa siellä 15. Kalevan Rasti 22. Lahden Suunnistajat 24. Eli tässä suomalaiskertausta 4. vaihdosta. Siirrymme 5. osuudelle ja aamu alkaa olla valjennut siten, että noita otsalamppuja ei tosiaan enää juuri tarvita. Tuota sumua sitä edelleen leijuu tässä maan pinnassa ja lämpötila ei ole mitenkään varsin korkealla. 9,5 kilometriä on matkaa ja tuo Rantarasti sitten odottaa meitä ensimmäisenä. 3,5 kilometrin kohdalla ja Henrik Johannesson vie tuota Stora Tuunan viestiä ja sieltähän hän saapuu tuon sillan yli, jonka talkoo väki on tätä Jukolan viestiä varten tuonne rakentanut tuon Järvenlahden yli ja näin Burrengeläisjoukkueen viestinviejä 5. osuudella saapuu hetken kuluttua ja hyvän näköistähän tuo meno tässäkin on. Vahvan näköistä juoksua Henrik Johannessonilla ja hänkin tietenkin tiedosti sen lähtöaseman, että se on se reilu 5 minuuttia taakse eroa, niin kuitenkin melko rauhallisesti voi ottaa. Ja siinä myöskin maastokuvaa sitten kärjen mukana. Henrik Johannesson siinä taittaa, kyllä ei siinä suopursut paljon tuo miehen menoa kyllä häiritse. Menee yli niin, että heittäin Vuonna 1979 Simpsion vuorella käytiin Jukolan viestiä ja silloin ankkureiden taistelu, se oli kiivasta. Ja pääsemme nyt tuohon muisteluun mukaan. Seppo Väliklemelä oli silloin paikalla, kun ratkaisuja tapahtui. Kun ankkuriosuutta oli juostu 2,8 kilometriä, oli Tuomo Peltola kuprinut itsensä eksyksiin. Kärjessä olivat Salminen ja Norjan Mikko Åberg. 8,3 kilometrin jälkeen 9. rastilla oli joukko lisääntynyt. Kangasalan Ari Anjala, monien suosikki. Ikaalisten Erkki Knuuttila ja Angelniemen Seppo Väliklemelä olivat voiton nälkäisinä tavoittaneet kärjen. Joo, me tultiin sitten siinä 5 miehen porukassa tuonne 11 rastille ja siinä maailman taitavin suunnistaja Ari Anjala kääntyi 180 astetta väärään suuntaan ja me muut karattiin sitten Arilta siinä ja pyrittiin pitämään vauhtia, koska totta kai Ari yritti meitä josta kiinni. Pääratamestari Esko Ojutkangas. Kärjellä on vielä noin 7 kilometriä matkaa maaliin ja siellä on 10 rastia. Koossa on 5 joukkuetta. Missä arvelet ratkaisun tapahtuvan? Se tapahtuu tässä Simpson vaikeammalla osuudella, 15-16 rastin välillä. Tässä kun oli vähän nousua, niin mä pidin siinä vauhtia ja pääsinkin sitten pikkusen karkuun porukalta ehkä semmoisen, me kaarrettiin 3. viimeiselle pikkusen, mutta kuitenkin mä olin joku 30-50 metriä edellä muita ja tulin vauhdilla tähän toiseksi viimeiselle rastille. Kun mä tulin tähän polulle, niin tajusin, että olen liikaa alarinteessä ja käännyin rastille päin. Lähdin kulkemaan tästä vauhdilla kohti lippua, joka näkyi. Ja samalla mä näin, että se takana tullut ryhmä oli jo siellä rastilla. Eli mä olin sen 3-40 metriä jäljessä. Ja rastihan oli tuolla kallion juuressa tässä. Silloin ei puustoa ollut ihan näin paljon. No tästä rastilta sitten oli yksi rastiväli enää jäljellä ja Hakkuauken reunaa mentiin ja sinne oli helppo mennä, mutta kaveri oli sen 3-40 metriä edellä. Mutta viestin ratkaisu jäi loppusuoran varaan.
Siinä jo Tiiumilassa Lynin ankkurina juossut Vikko Åberg oli Markku Salmista vahvempi ja liitti joukkueensa tämän vuoden Tiiumila bronssin viereen Jukolan Viestin voiton. Mun loppukirja oli siinä, että yritin saada ryhmän kiinni, mutta ei se oikein onnistunut. Lähemmäksi vähän pääsi, mutta ei ollut voimia sitten enää tuolla pellolla taistella voitosta, vaan jäi 4. siinä. Upeita muistoja, kertoo hyvin siitä, että kyllä suunnistajat muistavat nämä ratkaisuhetket, vaikka vuosia on vierinyt jo 45 kappaletta. Melkomoinen tarina. Näitä aina silloin tällöin kuulee ja tämänkin olin kyllä kuullut varmaan Sepi itsensä kertomana. Ja siellä kun Stora Tuuna toteuttaa tätä alun hajontaa nyt uusintana, niin täytyy vielä palata tuohon 79 viestiin. On myös kuullut, että jollakin rastilla, kun siellä ryhmä oli taas kokoontunut, niin Erkki Knuuttila oli todennut, että tunnelma tiivistyy. Ja tunnelma on tiivistynyt myöskin tässä viestissä. Toki sitä tiivistymistä hieman kyllä vesittää tuo Stora Tuunan etumatka. Ja tässä kun seurataan tuota alun hajontaa, niin eipä siinä nyt merkittäviä virheitä ole nähty. Eli mitään muutoksia ei sinällään ole tässä 5. osuuden alkuvaiheessa tapahtunut. Erkki Knuuttilan poika Mikko Knuuttila tuolla ikaalisten nousevan voiman väreissä vei tänä yönä viestiä ja samalla saadaan sitten UK Linee tuohon ja nyt tuo aikaero se alkaa jo 4. 4.59 kun Janis Bonek käy tuolla rastilla. On 35 sekuntia pystynyt Henrik Johannessonin etumatkaa supistamaan. Ja hänestä sitten oli tuo 3 minuuttia, kun Kalevan rasti pääsi matkaan tuonne osuudelleen. Ja Lauri Nenonen siellä nyt taivalta taittaa. Helsingin suunnistajissa 5. osulla Jussi Raasakka, OA Norskalla Pascal Smuts, Tampereen Pyrinöllä Aleksi Niemi, Iko Hokpe, Husqvarnalla Viktor Hansson, KV:lla Viestieviä Bartosz Pawlak. Ja jos suomalaisjoukkueesta vielä katsotaan, niin Turun metsänkävijällä Jussi Suna, ikaisten nousea voimalla nyt Tuomas Kotro, Pyrinnön 2. Topia Petsatti. Tässä ollaan Jannis Bonekin kyydissä. Loivaa ylämäkeä siinä varvikossa. Painaa ihan määrätietoisen näköisesti Lineen-mies. Itävaltalaissuunnistaja, joka varmasti on tottunut hieman toisenlaisiin korkeuseroihin, mutta eipä kai nykyään enää näille huippusuunnistajille oikeastaan mikään maastotyyppi täysin outo ole, vaan kyllä tuo maastopankki ja leireily erilaisissa maastoissa tekee sen, että nämä ovat hallussa oikeastaan suunnistajan kotimaasta riippuvat. Se on niin kuin Ulle Kaaleri totesi eilen tuolla Mediainfossa, että se on suomalainen metsä, missä juostaan ja that's it. Että ei sitä niin kuin sillä tapaa millään lailla ajatella, että se olisi jotenkin erikoinen. Usein ulkomaalaiset tai nämä eurooppalaiset suunnistajat pitää suomalaisista kartoista, kun ne on niin tarkkoja verrattuna ehkä heidän kotimaan karttoihin. Että suomalaiset kartat on suomalaiset kartoittajat on hyvin taitavia kuvaamaan näitä meidän maastoja ja tänäänkin täällä kartantekijänä hyvin tunnetut miehet Jussi Silvennoinen ja Timo Joensuu, he tekee erittäin laadukasta suunnistuskarttaa, niin kuin nyt esimerkiksi tästä kuvasta nähdään. Tämä on hyvin selkeä kuvaustyyli, mitä he käyttävät. Ja kuitenkin yksityiskohdat, jotka tuonne on nostettu kartalle, niin ne myöskin erottuvat tuolla maastossa. Osa niistä on hyvin matalia, mutta kaikki on niin sanotusti paikallaan ja myöskin tuo kivikuvaus oli aika hyvin linjassa, kun tuolla käytiin, niin se oli kyllä selkeästi luettavissa. Ja he tekevät karttaa kilpasuunnistajalle, eli niitä asioita haluavat kuvata ja korostaa, mitkä on juoksuvauhdissa karttaa lukien ja maastoa havainnoiden hyvin erotettavissa. Ja siinä Lauri Nenonen.
Se oli varmaan semmoinen, mikä jäi vähän mieleen jopa kummittelemaan, että Laurille ehkä parhaita osuuksia on nimenomaan nämä lyhyet osuudet. Hän on muun muassa keskimatkan Suomen mestari. Viime vuodelta Vaasan Öjpärjetiltä tuo mestaruus lohkesi jopa hieman yllättäen. Kuinka tärkeää, kun sinäkin olet joukkueen valintoja usein tekemässä, niin on se, että suunnistaja kokee olevansa vahvoilla sillä osuudella, johon hänet valitaan. Totta kai se on itseluottamuksen kannalta äärimmäisen tärkeä asia ja itsekin aikanaan profiloiduin oikeastaan juuri tämän kyseisen osuuden juoksijana ja sillä oli iso vaikutus, että tunsin, että se on mulle se kaikkein sopivin osuus ja luottamus sitä omaa tekemistä kohtaan juuri sillä osuudella oli niin kuin parhaimmillaan. Ja asiantuntija Matti Harju on ollut kyllä merkittävässä roolissa silloin, kun Kalevan Rasti on voittanut nuo viestit 4. osuudella. Antti Pipo Harju teki kovaa työtä. Sitten Jussi Raasakka, Helsingin suunnistajien nuori mies, lähestyy seuraavaksi tuota väliaikarastia 3,5 kilometrin kohdalla. Lähteessä tuo ero oli 9,5 minuuttia ja nyt sitä on tullut sitten puolisen minuuttia lisää. Raasakka, joka nousi vasta täksi vuodeksi miesten sarjaan, niin on myöskin aloittanut aivan mukiin menevästi kyllä tämän oman osuutensa. Hyvin on Raasakka saanut suunnistuksen käyntiin tällä osuudella. Ehkä ennakkoon epävarmin kortti tässä Helsingin suunnistajien joukkueessa, mutta täytyy kyllä sanoa, että hienosti pojat on vetäneet. Einari Heinaro oli kovin tyytymätön siihen omaan vetoonsa, mutta oli siellä vastassa kyllä aika kova kaverikin, että ei kaikkea voi ihan omaan piikkiinkään laittaa. Olen täysin samaa mieltä. Samalla Aleksi Niemi ja Tampereen Pyrintö nyt 5. 10,5 minuuttia on tuo ero kärkeen ja Niemi on pystynyt 6 sekuntia tuota Johannessonin etumatkaa supistamaan ja Niemi, joka ei enää tälle vuodelle sitten lähtenyt satsaamaan urheiluun yksilötasolla, vaan keskittyy elämässään nyt muihin asioihin. Vähän opiskelua, työntekoa ja perheen lisäystäkin on tulossa, mutta viestisuunnistajana juuri tällä osuudella varmasti mies paikallaan ja fysiikka ja vauhti kuitenkin riittää ja mies on Punakoneen mukana harjoitellut hyvin ja nyt tekee sitten kovaa jälkeä. Ja KV Bartosz Pawlak 11.10, 6. KV tässä kohtaa. Joudun vielä syömään sanani siitä, että KV ei ole 10 joukossa tänään. Hyvä veto on päällä molemmilla tamperelaisjoukkueilla siinä, vaikka KV:lla ihan kauheasti niitä tamperelaisia siellä joukkueissa ei taida olla, mutta siitä huolimatta joukkue taas kerran siellä 6 joukossa Jukolan viestissä. Ja edelleen suomalaisvoittajahan on KV ajalta ennen koronaa silloin Lahti Hollola Jukolasta tuo voitto tuli. Silloin vielä Daniel Hupman oli myöskin tuossa seurassa. Nyt Hupman edustaa Ua Norskaa. IKHP Husqvarna jatkaa myöskin erinomaista työtään. Viktor Hansson nyt 11.20 kärjen takana. IKHP Husqvarna aikaisemmalla nimellään Iko Hakkars-Poikkarna on myöskin voittanut Jukolan viestin. Eli heilläkin kyllä tuo kulttuuri on, mutta se löytyy sieltä kohtuullisen kaukaa vuodelta 1992, eikö niin? Kyllä Vehkalahdelta siellä, kun tässä nähdään Helsingin suunnistajien Jussi Raasakka etenee Loivaan ylämäkeä. Tästä nähtiin Jannis Bonek vastaavassa paikassa hiljattain. Siellä Vehkalahden Jukolassa vuonna 1992 nähtiin huikea ankkuriosuuden taisto, jossa oli useampiakin joukkueita mukana lopussa. IKHP:n Juhani Ivarsson pystyi kukistamaan Rajamäen rykmentin Reijo Mattisen siinä ihan viimeisellä kilometrillä ja näin IKHP voitti silloin Jukolan viesti. Jussi Raasakka oli keväällä viestikauden avauksessa Helsingin suunnistajan aloittajana ja silloin kevätyön viestissä hän maksoi vielä aika rajuja oppirahoja. Ei pystynyt suoriutumaan kovin tyylikkäästi, mutta otti silloin täyden vastuu tuosta suorituksesta ja nyt sitten
on päässyt kiidättämään ykkösjoukkueessa viestiä täällä Jukolassa, osin tietysti johtuen siitä, että nämä ennalta kovemmat miehet ovat nyt sivussa loukkaantumisten takia, mutta tämä on toisaalta myöskin erittäin hyvä kasvun paikka ja kyllä Raasakka nyt tämän alkuosuuden perusteella on aivan paikkansa ansainnut. Sillä välin tuonne 3,5 kilometriin on saatu lisää joukkueita, eli siellä on käynyt OL Norskan Pascal Smuts, hänen perässään sitten 9. Turun metsänkävijät Jussi Suna, Uko Koomoden, Ikaalisten nouseva voima Tuomas Kotro nyt 11. Hagaby, Farum Tiisvild ja Pyrinnön 2. ja Topia Petsatti. Ja tässä sitten vielä NTNUin ja UK Kooren ajat tuohon pöytään, kun siirrymme jo sitten odottamaan kärkeä tuonne 5,8 kilometriin. Siinä ensin edellisen osuuden kilpailijoita, eli 4. osuutta tuonne Salorastille. Katsotaanpa tässä vaiheessa hieman tuota aikataulua. Siellä näkyy Stora Tuuna lähestyy tätä Salo-väliaikarastia, ottaa siitä leiman kärjessä ja jatkaa sujuvan näköisesti eteenpäin. 5,8 kilometriä on siis tämä väliaika piste ja laitetaanpa tuosta vielä meillä täällä selostamossa nyt nuo taulukot oikein. 31 minuuttia hän on käyttänyt tuohon 5,8 kilometriin ja tuollainen vajaa 15 minuuttia ollaan ratamestari Roope Näsin ennakkokaavailuista jäljessä. Tutkijatohtori Näsi arvioi nuo vauhdit tähän maastoon melko koviksi. Vellojen viestissä nähtiin, että naisilla ne olivat kyllä melko rajuja. Miehissä alussa pysyttiinkin jonkun verran paremmin, mutta nyt ollaan tosiaan tuo 15 minuuttia jäljessä tuota etukäteissuunnitelmaa. Nämä ovat aina arvioituja aikoja, mihin vaikuttaa sitten paljon myöskin olosuhteet ja se, että miten kärjessä suunnistetaan. No nyt siellä on menty aika tasaisesti Stora Tuunan voimin. Joten aivan yhtä nopea tämä maasto ei ehkä ollut, mitä ennakolta oli ajateltu. Ei se sitä ollut, vaikka Stora Tuuna on kyllä aika hienosti tuolla kärjessä juossut, silti kuitenkin aikatauluista jonkin verran tullaan jäämään. Mutta naisten viesti jo tosiaan antoi osviittaa tätä Jukolaa varten, että todennäköisesti hieman aikataulusta jäljessä ollaan. Ja siellä väliaikarastilla jälleen lisää joukkueita. Poimitaan suomalaista Kaleva Rastin kakkosjoukkue Kasperi Hämäläinen. Avannut varsin mukavasti tuossa siellä 22. Sitten siinä takana Järla, Nydalens, Halden, Uko Orion sekä Malungs Kuksmuodanna. Joukkueita, jotka ovat myöskin aikanaan esiintyneet hyvin korkealla suurviestien tuloslistoilla. Tällaista aaltoliikettähän tämä vähän on aina, riippuen siitä, mihin seuraan sitten huippusuunnistajat keskittyvät. Aikaisemmin muun muassa MM-kisoihin valmistauduttiin paljon siten, että siirryttiin jopa kohdemaan seuraan, mutta tänä päivänä taitaa olla niin, että tuo leiritys on sellaista maajoukkueiden tasolta, että varsinaisesti näitä seuravaihtoja ei paljon arvokisojen takia tehdä, vai miten asian näet? No kyllä se näin on, että ei tulla niin kuin vuodeksi pariksi kerralla edustamaan enää jotakin seuraa, vaan sillä on muuta merkitystä. Ennenhän vielä parikymmentä vuotta sitten niin Halden oli suunnistuksen mekka ja sinne meni paljon nuoria suunnistajia ja myös maailmantähtiä. Nyt siellä on vähän tällaisia tuntemattomampia, nuorempia suunnistajia. Voi olla, että Halden vielä nousee jossain vaiheessa kammottelemaan näistä ihan kärkisijoista, mutta nyt selvästi on vähän tämmöinen suvantovaihe miesten puolella, että Halden ei ihan siellä kärkitaistossa ole. Mihinkäänhän ne olosuhteet sieltä ei ole hävinneet, ne on edelleen ihan maailman luokkaa ja siellä talvikaudella kuitenkin on hyvin vähän semmoisia kausia, milloin maastossa on lunta, eli Halden on edelleen hyvin hyvä
paikka huippusuunnistajalle harjoitella ja muun muassa suomalainen Aaro Ahohan edustaa osin Halden SK:ta, paitsi Suomessa Valkeakosken Hakaa ja tulee ensi talvena varmasti siellä harjoittelemaan melko paljon. Kilpailun kärjessä kulkee siis Stora Thuna Henrik Johannesson, 26-vuotias suunnistaja, joka on ollut mukana Stora Thunan voittojoukkueissa ja hallitsee kärjessä juoksemisen. Edellinen väliaikatieto on siis tuolta Salon rastilta 5,8 kilometristä, eli juuri tästä. Reilut 4 minuuttia sitten siellä on käynyt Stora Thuna. Ja kuinka pian sitten saamme sinne UK-lineen, joka oli tuolla ensimmäisellä väliaikarastilla rannalla tasan 5 minuuttia jäljessä. Janis Bonek siis vie viestiä tällä hetkellä UK-lineen 5. osuudella. Ja nyt näyttää jälleen siltä, että tuo aikaero kasvaa Stora Thunan hyväksi, koska nyt 5 minuuttia täyttyy ja vielä Bonekkia ei ole tuossa rastilla nähty. Ja siinä yksi kartantekijä, mestari Juuli väliaikarastilla, Janne Beckman, tarkastelee kartan laatua. Melko rauhalliseen tahtiin etenee ja voi olla, että katsoo siinä, että onko Jussi Silvennoinen tai Timo Joensuu saanut tässä nyt kaikki olennaiset kohteet hyvin kuvattua ja lähtee jatkamaan matkaa. Uko Linde käy siinä rastilla Jannis Bonekkia ja 5.28 on nyt ero kärkeen, eli sitä on tullut puoli minuuttia nyt lisää Stora Thuna hyväksi. Ja 3 minuuttia sitten Bonekin takana tuolla ensimmäisellä väliaikarastilla leimasi Lauri Nenonen. Jukolan viesti etenee täällä Kauhavalla aamuauringon hyväillessä tätä kilpailukeskusaluetta ja Jukolan väki alkaa myöskin hiljalleen sitten nousta tuolta teltoistaan seuraamaan sitten tätä kilpailua ja toki matkassa on mukana tuo suurin määrä joukkueita, 1649 ilmoittautunutta Jukolan viesti joukkuetta, niin tuolla maastossa tuota suunnistajamäärää kyllä riittää ja tässä nähdään sitten vähän tuota GPS-seurantaa ja tuollainen pieni hajonta-alue myöskin. Siinä nähdään Lauri Nenonen, Kaleva Rasti ja Jussi Raasakka Helsingin suunnistajat. Edellisellä väliaikarastilla heidän välinen ero oli 1.50, mutta nyt se vaikuttaa pienemmältä. En tiedä, onko Nenosella sitten tullut jotakin virheitä tuossa matkan varrella, mutta voi ennakoida sitä, että Uko Line on nyt kyllä loittonemassa Kalevan Rastilta tässä vaiheessa. Jannis Bonekilla on hyvä veto päällä, kun sitten taas Lauri Nenosella ehkä hieman takkuisempaa näillä tarkoilla lyhyillä rastiväleillä. Myöskin Aleksi Niemi ja Tampereen Pyritö mahtuu jo tuohon kuvaan, samoin KV Bartosz Pawlak. Eli Nenosella ehkä hieman hitaampi sektori tässä meneillään, kun sitten taas nämä joukkueet hänen takanaan niin on aika lailla samoilla eroilla keskenään. Ja tuo väliaikarasti, josta seuraavaksi Nenosesta saamme tietoa, niin on juuri tuo, joka näkyy tuolla kuvan oikeassa yläkulmassa. Tämä kuva sen sijaan tulee sitten jo 7,2 kilometrin kohdalta, eli olemme tuolla 3. väliaikarastilla ja sinne saapuu kärjessä Henrik Johannesson. 7,2 kilometriä on matkaa taivallettu tällä 5. osuudella ja
Stora Tuunan keltamustien vauhti se vain jatkuu yhtä vahvana kuin tähänkin saakka. Bonek ja Uko Linne oli tällä rastilla 5.28 jäljessä. Ja kyllä tuo Antti Harjun havainto oli aivan oikein, eli Lauri Nenonen on nyt jäänyt hieman lisää, eli edellisellä väliaikarastilla tuolla rannalla Nenonen oli 8.08 kärjestä ja hetken kuluttua täyttyy 9 minuuttia siitä, kun Stora Tuuna on rastilla käynyt. Ja vielä Nenosen hahmoja ja valkoisia housuja ei tuolla maisemassa näy. Mutta nyt nousee Nenonen tuolta. Siinä on semmoinen reilu minuutti tullut lisää eroa ja en usko, että se nyt juoksuvauhdissa niinkään tulee, vaan Laurilla on vähän takkusempaa ollut tuossa teknisellä sektorilla tuo suunnistaminen ja siitä sitten sekunti sieltä ja toinen täältä. Katsotaan nyt, että miten lähellä sitten nämä seuraavat joukkueet on. Hännän pituus tässä kuvassa on minuutti. Eli hieman yli minuutin päässä on sitten Helsingin suunnistajat. Tuolla edessä väliaikarastilla se ero Nenosen ja Raasakan välillä oli tuollainen 1.50. Niemi oli puolisen minuuttia Raasakan takana ja Pavlak sitten 40 sekuntia Niemen takana, joten näiden kuvien perusteella Bartosz Pavlak KV on tullut kaikkein parhaiten. Ja kohta saadaan sitten tuo väliaikatieto, harmillisesti nyt tuo GPS. Siinä näyttää Aleksi Niemelläkin olevan ihan hyvä veto päälle Tampereen Pyrinnön juoksijalla. Että voi olla, että tässä vielä nämä tamperelaiset joukkueet ja Helsingin suunnistajat on kohta yhdessä ja ajavat sitten takaa Kalevan rastiin. Ja sieltä tullaan tuonne rastille aivan hetken kuluttua Jussi Raasakka. On jo käynyt siellä 10.15 on Raasakan ero, eli 55 sekuntia hän on Lauri Nenosta jäljessä, eli kyllä selkeästi on pystynyt nyt nipistämään tuota eroa sitten tällä sektorilla väliaikarastien välillä. Sitten näkyy Aleksi Niemen hahmo, numero 4, ja perässä myöskin Bartosz Pavlak, numero 5. KV:n suunnistaja tällä 5. osuudella. 11.07 ja 11.15, eli Raasakka on tullut myöskin kyllä hyvin tämän pätkän ja kaikkein parhaiten sitten Bartosz Pavlak. KV:n kanssa yhdessä tuolla edellisellä väliaikarastilla oli IKHP Husqvarna Viktor Hansson, mutta häntä ei nyt tässä kuvassa nähdä. Sen sijaan tuolla pienessä seurantakuvassa vilahti sitten nuo seuraavat joukkueet, muun muassa suomalaista Turun Metsänkävijät ja Ikaalisten Nouseva Voima. Ja onko sitten IKHP pudonnut tästä välistä kokonaan pois, se selvinnee kohta. Aikaero nyt käy jo tuota 12,5 minuuttia kohti. Joten sieltä voisi sitten olla odotuksessa myöskin jo OL Norskan ja Turun Metsänkävijöiden värit. Metsänkävijöillähän viestiä vie Jussi Suna. Suna on totuttu näkemään aika usein kotimaissa viestiliikoissa aloitusosuuksilla. Tuolla Kvarken viestissä, joka oli viimeinen viestikausakilpailu ennen tätä Jukolaa, niin siellä Sunalla kyllä oli melko mustat hetket suunnistuksellisesti. Ja nyt sitten toivon mukaan ryhtiliike on tehty ja täällä Jukolassa vastaavia virheitä ei tule. Siinä Janis Bonek ja hän lähestyy sitten seuraavaksi tuota 3. väliaikarastia. Siinä polku alle ja ihan terävältä näyttää meno Bonekilla tässä vaiheessa.
Henrik Johannesson on käynyt reilut 5 minuuttia sitten tuolla kolmannella väliaikarastilla, kun samalla sitten toiselle väliaikarastille saadaan IKHP Husqvarnan Viktor Hansson. 13 minuuttia 12 sekuntia on ero kärkeen. Ja tässä vaiheessa tuolle rastille kaikkein nopeinta vauhtia on pitänyt Janis Bonek. Hän on ollut 6 sekuntia nopeampi kuin Henrik Johannesson. Muut ovat sitten puoli minuuttia minuutin hitaampia. Nyt myöskin NTN Nui Ikallisten nousee voima Turun metsäkävijät tuolla 5. osuuden toisella väliaikarastilla. Ja tähän kuvaan me odotamme sitten hetken kuluttua UK Lineetä, mutta vielä ei Janis Bonek ole tänne saapunut, eli jälleen on tullut lisää eroa nyt Stora Tuunan hyväksi. No, tilanne on nyt kääntynyt sitten taas toiseen suuntaan. Bonekilla oli hyvä takaa jo tuossa käynnissä, joskaan hän nyt hirveästi saanut sitä nipistettyä alkumatkasta, mutta nyt on kuitenkin joutunut sitten antautumaan jonkin verrankin. 6.17 nyt tuo aikaero Stora Tuunan ja UK Linneen välillä. UK Linneen metsästää myöskin sitä Jukola voittoa. Tiumilla voiton he ovat pystyneet ottamaan, mutta Jukola on vielä valloittamatta. Joo, ja tiukkaa se saattaa tehdä tänä yönäkin, että tässä nämä keltapaitaiset kaverit, niin ne juoksee kyllä pelottavan hyvin se ja ovat ehdottomasti esteenä siinä Linneen voiton tavoittelussa. Johtajan väreissä kulkee Stora Tuunan viesti ja tällä osuudella Henrik Johannesson on etenkin tässä jälkimmäisellä puoliskolla nyt pystynyt lisäämään jälleen etumatkaa haastajiin nähden. Pienimmillään se kävi tuolla ensimmäisellä väliaikarastilla sekunnin alle 5 minuutissa, mutta nyt tuossa kolmannella väliaikarastilla hetki sitten se oli jo 6.17. Nyt on sitten kiinnostavaa nähdä se, että mikä on Lauri Nenosen ja Jussi Raasakan tilanne. Nenonen oli 9.20 jäljessä tuolla toisella väliaikarastilla. Raasakalla oli kyllä hyvä veto siinä päällä. Täytyy nostaa nuoren miehen suoritusta vielä. Se on tähän asti ainakin ollut ihan mallikelpoinen ja Lauri Nenonen kokeneempana siinä yrittää paeta edessä, mutta Raasakka on imennyt vähän kiinni sitä eroa ja kuka ties. Voihan olla, että Helsingin suunnistajat vielä saavuttaa Kalevan rastin tässä loppumatkasta. Sitä me jäämme mielenkiinnolla seuraamaan, kun 5. osuuden kärkimies käy tuolla toisiksi viimeisellä rastilla 8,9 kilometrin kohdalla. Kyllästyttävän samaa toistoahan tämä on. Stora Tuuna menee vaihdosta toiseen kuin juna. Ilman turhia paineita rennosti suunnistaen. Ja koko ajan tuo ero, se on sitä luokkaa, etteivät takaajat pääse nyt iholle. Eivät sitten millään. 6,5 minuuttia tuossa arvion mukaan se on, kun tuota GPS:ääkin tuossa vähän katsoimme. Ja hetken kuluttua, kun Henrik Johannesson vaihtaa viestin, niin jäljellä ovat vielä nämä kovimmat Svenskin veljekset ja ensimmäisenä heistä sitten Viktor veljessarjan nuorimpana lähtee tulle 6. osuudelle. Reilun 13 kilometrin osuus, jossa arvioaika on sitten tuo tuntia 6 minuuttia. Siinä Stora Tuuna nyt viimeisellä rastilla. Henrik Johannesson tuo viestin ylhäisessä yksinäisyydessä auringon noustessa jo varsin korkealle täällä Kauhavan lentokentällä ja sieltä torvet soivat, musiikki jauhaa, kun Stora Tuunan viestinviejä tuo joukkueensa jälleen kärjessä tähän seuraavaan vaihtoon ja matkaa siis pääsee Viktor Svensk, 23-vuotias viestin EM-hopeamitalisti parin vuoden takaa tuolta Virosta. Svensk oli jo
viime viikonloppuna kilpailemassa Suomessa, eli tuolla Tampereella Tampereen Pyrinnön maailmanrankikilpailussa mukana. Keskimatkalla otti voiton ja pitkällä matkalla sitten sijoittui muistaakseni 3. Ja siitä vielä karttatelineestä, ja näin on Henrik Johannesson jälleen kerran vakuuttavalla tavalla saanut oman urakkaansa päätökseen, ja siitä Viktor Svensk-matka. Tietää suurin piirtein kyllä varmaan tilanteen tuonne taakse, että mitään hätää ei ole, ja lähtee taas suorittamaan sitä joukkuetaktiikan mukaista suunnistamista, eli hivenen varman päälle, ja niissä kohdin, missä on varaa vetää kovaa, niin sitten vedetään myös kovaa. Että tullaan näkemään varmaan semmoinen svenskimäinen suoritus tälläkin osuudella. Ja tuolla taustalla voidaan todeta, että nyt sekä Jussi Raasakka että Aleksi Niemi ovat ohittaneet Lauri Nenosen, eli Kalevan Rastin Nenoselle on tullut virhe. Ja Helsingin suunnistajat on nyt 3. Pyrintö 4. Ei kestänyt tuo Nenosen hyvä alku, vaan nyt käyrä on taipunut sitten laskuun valitettavasti. Tähän kuvaan, eli toisiksi viimeiseen rastille, odotellaan seuraavaksi UK-linjeen Janis Bonekia. Täältä hän on lähestymässä. Ja ennen kuin saadaan Bonek tuonne, niin meillä on myöskin siellä haastattelu sitten valmiina Stora Tuunan viestinviejä Henrik Johannesson. Henrik Johannesson, hur har din morgon börjat? Ja, väldigt bra. Det var glädjande att komma upp och se hur bra grabbarna innan har sprungit. Så det var ett inspirerande läge och tyckte jag förvaltade väldigt bra. Vad hade du för plan? Ja, men vi visste att det var lurigt när det var grönt, så jag tryckte ganska hårt när det var enkelt, och så drog jag ner på takten väldigt mycket in på de svåra kontrollerna. Har du tittat bakom dig? Nej, det har jag inte vågat, men det känns som att det gått bra, så jag höll undan i alla fall. Differensen minskar till bara 5 minuter i ett skede, men den är uppe igen, så att du har gjort det bra idag. Vad har du för planer för det här resten av dagen? Ja, men nu ska jag bara gå och njuta, tror jag. Det blir nog nervöst ändå, men njuta av en fin morgon här i Finland. Henrik Johannessonin oli mukava kisakeskukseen tullessaan nähdä, kuinka hyvin edeltäjät olivat hommansa hoitaneet, ja jatkoi tuolla samalla kaavalla kuin edeskin viestinviejät ja tarkkaa suunnistusta. Ja nyt sitten vain nautitaan tästä suomalaisesta aamusta. Seurataan, miten joukkueen loppuosuudet sujuvat, ja mikseivät sujuisi, kun jäljellä ovat Viktor ja Emil Svensk. Lauri Nenonen ja Kaleva Rasti on käynyt tuolla 3. väliaikarastilla 11.45 kärjen perässä. Ja nyt on tosiaan ollut kyllä Nenosella heikko jakso tuossa. Semmoinen varmaan melkein 3 minuutin pummi tuli tuossa. 2,5 minuuttia, että suli siihen kyllä aika pahasti tuo kohtuullisen hyvä suoritus Laurilla. Ja nyt Kaleva Rasti on sitten takaa jo asemassa tässä, ja KVkin hengittää siinä ihan niskaa, että ei Lauri nyt tehnyt tätä Miika Kirmulalle ja Tomas Krivdalle liian helpoksi tätä kolmossijan tavoittelua. Niin, Kaleva Rastilla on kyllä todella kova loppu. Molemmat miehet ovat maajoukkuetason kalustoa ja ovat esiintyneet vahvasti myöskin tuossa maailmancupin ensimmäisillä kiertueilla. Joten kyllähän tietysti matkaa on vielä juostavana, tuollainen lähes 29 kilometriä vähän hajonnasta riippuen, niin kyllä siinä vielä paljon ehtii tapahtua, mutta toki ei se aikaero saisi tuosta mielellään kovasti kasvaa, koska kyllä se sitten aina haastavampaa on tuolta takaa nousta. KV:n Bartosz Pawlak tosiaan 12.03 kärjen takana tuolla 3. väliaikarastilla, ja sinne saadaan myöskin Iko HP Husqvarna. Viktor Hansson nyt 7.14.35 kärjen takana. Janis Bonek lähestyy vaihtoa UK-lineen. 6,5 minuuttia on nyt tuo ero.
niin se ei ole siitä varsinaisesti juuri muuttunut. Hieman sitä on tullut lisää. Bonek pystyy tuossa alussa supistamaan hieman tuota Stora Tunan johtoa, mutta sen jälkeen sitten suunta on ollut jälleen toinen ja Stora Tuna pakenee kaukana edellä. Ja kyllähän tuossa nyt todella turvallista on Viktor Svenskin ja Emil Svenskin näitä kahta viimeistä osuutta suunnistaa, kun tiedetään vielä kuinka varmoja tekijöitä he ovat, niin kyllä tässä ratkaisu on nyt aika lailla ilmassa. Siltä vaikuttaa. Line ei ole merkittävästi saanut nyt supistettua näillä lyhyillä osuuksilla tuota eroa päinvastoin. Se on vähän kasvamaan päin taas ja sitten siellä on Viktor ja Emil Svensk Stora Tunalla, niin heitä on paha kenenkään enää haastaa. Ukko-Lineeltä 6. osuuden lähdössä Oskar Hagström. Minkälainen suunnistaja Hagström sinun papereissasi on? Ihan hyvän tason suunnistaja. On ollut Ruotsin maajoukkueessa tässä takavuosina ja on vähän kärsinyt loukkaantumisesta, mutta nyt on ollut kyllä ehjänä tänä vuonna ja ihan hyvä, mutta ei ihan samaa kaliberia kuin Viktor Svensk. Ukko-Linne on tottunut näihin kakkossijoihin kyllä. Ja kyllä tänäkin vuonna se voitto on nyt kyllä tavattoman kaukana tässä vaiheessa, kun ajallisesti katsotaan. Sijoitushan on hyvä. Siinä juuri Oskar Hagström odottaa tuolla vaihtopuomilla, kun Jannis Bonek hetken kuluttua ottaa kartan tuosta telineestä. Kartta numero 2 siitä telineestä, 6. osuus. Ja näin hän näyttää vielä tuota kartan numeroa, että varmasti se oikea kartta siitä tarttuu mukaan. Ja siitä Hagström terävällä askeleella tuonne kiitoradan päähän ja kohti K-pistettä, jonne tosiaan on matkaa tuo 1700 metriä. Siinä on aikaa sitten katsella vähän reitinvalintoja eteenpäin tuolle osuudelle. Ja pikkuhiljaa aletaan odotella myös seuraavia joukkueita tänne lentokenttäalueelle. Odotuksessa on, että kun tässä nähdään tämä Lauri Nenosen virhe, joka oli aika suuri. Ei tiedä tuossa kuviorajan ylityksessä, että mistä kohtaa hän syöksyy tuonne pusikkoon. Vähän turha hätäinen. Tuossa olisi tuo iso kivi kyllä aika kivasti paikallaan ja siitä sitten kompassisuunnalla. Mutta Laurilla oli varmaan vähän turhan kiire siinä ja selkeä huolimattomuus. Virhe. Olisi sopinut vähän varmemmin kuitenkin lähteä tuohon rastinottoon. Et siitä nyt sitten joutui maksamaan sen 2,5 minuuttia ja kaverit ohitti. Ja tässä Jussi Raasakka on tehnyt hienon juoksun ja on lähestymässä nyt vaihtoa. Ensimmäistä vuotta miesten sarjassa kilpailevaa Jussi Raasakka lähestyy vaihtoa ja pirteä on vielä Helsingin suunnistajien nuoren miehen askel tässä viimeistä rastia lähestyttäessä. Voi olla ehdottomasti tyytyväinen omaa suorituksensa tämän päivän osalta. On pystynyt pitämään ennakolta kovempia nimiä tuolla takana. Eroa kärkeen tulee se noin 10 minuuttia. Ja jos katsotaan tuota ensimmäistä väliaikaa ja verrataan tuota, missä hän hetki sitten leimasi, niin itse asiassa täsmälleen samaa vauhtia kuin kärjessä menevä Henrik Johannesson. Eli se on kyllä todella, se on arvokas meriitti tälle nuorelle miehelle. Loistava juoksu Jussi Raasakalta siinä ja edelleen Helsingin suunnistajat tekee hienoa työtä. Veli Kangas lähtee sinne seuraavalle osuudelle ja Velihän on ihan hyvä suomalainen siinä maajoukkueen kynnyksellä. Uskon, että pystyy kyllä tällä osuudella pistämään ihan hyvin kampoille. Näin me uskomme ja Helsingin suunnistajat näyttää, että vaikka terävimmät syömähampaat ovat tänä vuonna poissa, niin joukkueen rosteri on niin leveä, että sieltä löytyy miehiä, jotka pystyvät paikkaamaan todella hyvin.
Tampereen Pyrintö on sitten seuraavaksi odotuksessa Helsingin suunnistajien jälkeen. Pyrintö oli 10.52 tuolla kolmannella väliaikarastilla ja nyt tänne sitten Aleksi Niemeä odotetaan, mutta nyt aikaero näyttäisi myöskin. On varmaankin tullut virhe Aleksi Niemelle tässä loppumatkasta. Ero on kasvanut Helsingin suunnistajien aika paljon. Itse asiassa Helsingin suunnistajat on tällä hetkellä melko turvallisestikin kolmantena. Totta kai tässä on 2 osuutta jäljellä ja muuta, mutta Jussi Raasakka, loistava veto tässä. Ja tuossa sekä Lauri Nenonen että todennäköisesti myös Aleksi Niemi on sortunut virheisiin. Ja sieltä on KV Partos Pavla ohittanut nämä molemmat joukkueet. Kyllä, puolalainen suunnistaja. Ikääkin jo kuitenkin tuo 34 vuotta, eli ei mikään nuori poikainen hänkään. Ja Pavlak sieltä kaartaa nyt vaihtoon ennen rakasta vihollista Tampereen Pyrintöä, jota emme ole vielä nähneet tuonne päärastille tulevaksi. Tässä KV:n suunnistaja rutistaa viimeisiä satoja metrejä kohti viimeistä rastia. Kyllä hänenkin juoksussa on jo vähän kun kulmikkuus näkyy ja jaloissa paina ja katse hakee sinne eteen, että koska tämä piina on tämän aamun osalta ohi. Pavlak on suoriutunut tasaisesti ja nyt sitten tuonne hänen jälkeensä ovat tulleet myöskin Kalevan rastin Lauri Nenonen ja Pyrinön Aleksi Niemi. Molemmat nyt ilmeisesti sortuivat sitten virheisiin ja nämä olivat kyllä vähän kohtalokkaita virheitä tässä vaiheessa. Vähän turhaa tupelointia, että siellä äsken näytti aika turvalliselta tämän osuuden puolivälissä sillä tapaa, että sekä Helsingin suunnistajat nyt edelleen tuolla edellä, mutta Kalevan rasti Tampereen Pyrintö olisi niin kuin hyvässä kamppailussa tässä kolmossijasta, mutta kohta sieltä alkaa sitten tulla jo muitakin joukkueita, kun pojat heitti semmoisen muutaman minuuttia hukkaa tässä loppumatkasta. Näin antaa pientä kritiikkiä asiantuntijamme Antti Harju nyt Kalevan rasti ja Tampereen Pyrinnön viestinviejille siinä. Partos Pavlak ja KV nyt 4. vaihdossa, 12.40 on Pavlakin ero kärkeen. Ja mennään sitten jälleen kuulemaan 5. osuuden miesten kuulumisia. Joo, tuossa ruotsalaisjoukkueiden takana suomalaisjoukkueet käyvät tiukkaa kamppailua kolmossijasta ja Jussi Raasakka otit tässä lopussa melkoisen etumatkan sitä taistelua ajatellen nyt Helsingin suunnistajien eduksi Pyrintöön ja Kalevan rastiin, niin kuinka tyytyväinen Jussi sä voit olla sun suoritukseen? No se oli tosi hyvä sellainen varma perusveto, että otin aika paljon valmistellen siellä pahemmilla rasteilla. Alkuun tuli 1 virhe ja keskivaiheella kanssa 1 pieni, mutta kyllä oli tuohon maastoon nähdä varmasti niin kuin aika tasapainoinen suoritus. No, sulla on ensimmäinen vuosi aikuisten sarjassa ja muutenkin teidän joukkue koki tässä aika paljon muutoksia, kun oli Ojanhoja, Matthew Perään, loukkaantuivat Tuomas Heikkilä poissa. Niin millaista se oli lähteä nyt Helsingin suunnistajien riveissä kuitenkin aika kärkisijoista kamppailemaan? No kyllä mä oletin, että jos Otto tulee avauksesta alle 5 minuuttia karjassa, niin Topi nostaa anyway kärkeen meidät ja pääsin todennäköisesti aika siinä niinku odotin, että pääsee itse asiassa ihan kärjessä lähteä, mutta kyllä hyvän paikan silti petas jätkät mulle. Joo. Ei muuta kuin seuraamaan, miten teille käy. Kiitos Jussi. Joo, kiitos. Ja siinä lähti Kalevan rastin Miika Kirmula vihaisesti tuonne 6. osuudelle. No ei ilmi ollut vihainen, mutta askel oli terävä ja perään. Sitten Mikko Eerola ja tässä Aleksi Niemen kohtalohetket. Sekä Pyrintö että Kalevan rasti lähestyy tätä rastia kyllä mun mielestä aika tuommoisesta riskisuunnasta. Siinä se kostautuu Pyrinnölle. KR ei virhettä tässä tee, mutta hyvän viestisuunnistustaktiikan mukaisesti kyllä kannattaisi tulla tuota kuviorajan kautta, niin kuin Nestori Graham Griswood edellisellä osuudella näytti, miten tuo homma hoidettu. Ja ehkä tuo Aleksi Niemen lähestyminen tulee toiseksi viimeisellekään ei ollut aivan optimaalinen ja siinä tuli sitten vielä muutama sekunti lisää ja siinä itse asiassa nyt, jos katsotaan tuota vaihtotilannetta, niin Lauri käy sinä läpi ensinnäkin, että mikä sulle tuossa lopussa vähän teki hankaluutta? No siinä tuli hankala rasti. Olin tehnyt suunnitelman, sitten se vähän heitti eri paikkaa ja rupesin vaihtaa ja muistin, että oli semmoinen, että älä mene vihreäselle tie, mistä meet ja näin, että siinä on kivi keskellä kuviorajaa. Sitten tulin siihen ja katsoin joka suuntaan, en löytänyt sitä kiveä, että emme voi enää seisokaa tässä ja sitten lähdin eteenpäin ja
sitten en ollut enää kartalla, niin se on hankala sen jälkeen. No niin, ja me ajateltiin, että sieltä tulee sitten Aleksi Niemi ja Jussi Raasakka yhdessä ohittaneena Kaleva Rastin, mutta niin vaan oli, että HS tuli jo aikoja sitten, koska Aleksi, mitä sulle sattui? No mä tein siihen toiseksi viimeiselle, joka oli ihan linjan vieressä. Aika helppo rasti, mutta päätin ottaa sen suoraan ja eiköhän mä nyt sitten pikkasen mennyt oikealta ohi, että en vaan nähnyt rastia siinä ja vähän yli ja sitten jouduin korjaamaan sieltä linjan kautta. Niin aina harmillinen, tyhmä kupru. Sitä ennen, menikö kaikki hyvin? Meni kyllä ihan hyvin, että olen kyllä tyytyväinen, että oli semmoinen hyvä vire tänään jaloissa, että oli semmoista tuttua Aleksia nyt mettässä pitkästä aikaa. Joo, mä kuulin. Mistä sä oot saanut uutta virtaa? En tiedä varmaan. Golfista ja töistä. Selvä, hyvä, kiitos. Ja no toki meillä on tulossa esikoinen tuossa elokuussa, niin se nyt tietysti antaa virtaa ja semmoista elämän isoja juttuja. Onnittelut siitäkin, mutta me nyt toipumaan tästä pienestä virheestä. Kiitos Aleksi. Joo, kiitos. Nyt puhutaan vähän kartoista ja käydään kohta läpi vähän, mitä tuolla metsässä tänään on ehkä tapahtunut ja onko kaikki mennyt kartan suhteen hyvin. Mutta ensin tavataan Tampereen Pyrinnön suunnistaja Enni Jalava, joka löysi unelmiensa työn varsin miesvoittoiselta alalta, kun hän alkoi tehdä suunnistuskarttoja. Ja yhden tuollaisen suunnistuskartan tekemiseen siihen menee noin kuukausi aikaa. Me pääsimme mukaan, kun Enni Jalava teki suunnistuskarttaa Uudessa Kaupungissa. Kun on tämmöinen päivä, niin ei oikein keksi mitään muuta työpaikkaa, missä olisi mieluummin. Suunnistaja Enni Jalavan työpiste on tällä hetkellä Uuden Kaupungin merimaisemissa. Suunnistuskarttojen tekeminen on ollut yksi hänen päätulon lähteistään viimeisen 5 vuoden ajan. Kartoittaja merkkaa maastoon kaikki selkeät maaston muodot. Yli metrin korkuiset kivet pääsee kartalle ja tämä on selvästi yli metrin, niin sen voi tähän karttaan laittaa. Niin tähän voi harmaalla sitten värittää, että missä kohtaa ton kallion reuna menee. Suomessa kisakarttojen tekijöistä arviolta 95% on miehiä. Tampereen Pyrintöä edustava suunnistaja Jalava kuuluu siis ani harvaan joukkoon. Kävellä kartoittajan, että kepsijälki sitten tallentaa sen. Yhden ison kartan tekemiseen menee Jalavalla arviolta kuukauden päivät. Uuden Kaupungin Oinassaaressa pääsee kuntorasteille ensi vuonna. Silloin kun tarkistaa karttaa ja juoksee täällä metsässä, niin se on niinku samalla työtä ja siitä saa rahaa, niin onhan se ihan unelma. Studiossa on nyt Jukolan viestin laki ja Jukolan kartta- ja ratapäällikkö Juha Nivukoski. Tervetuloa. Näyttikö Enni Jalavan työ tutulta? Kiitos, kiitos. Kyllä näytti erittäin tutulta. Miten kaikki on sujunut täällä Jukolan viestissä ja eilen päivällä Venlojen viestissä noin kartta- ja rata-ihmisen näkökulmasta? No kyllä, kaikki on mennyt ihan niin kuin on suunniteltu, että kyllä tässä niin kuin hymyssä suin on saanut kulkea täällä kisapaikalla ja maastossa, että erittäin tyytyväinen tähän asti on ollut, että miten on homma mennyt eteenpäin. Oletteko kuulleet jo palautetta kilpailijoita, minkälaisia ratoja sinne on piirretty? No muutamia palautteita on kuullut, että ihan tuossa Venloista kuulin tuolta Göteborgin Sara Hagströmiltä suoraan tuossa vaihdon jälkeen kommentit ja ihan hyvä fiilis tuli Saran kommenteista. No mitä Sara kertoi? No tykkäs maastosta, oli vaihtelevaa ja haastava rata ja kaikin puolin hieno kokemus myös hänelle. Tuntuuko, että tuonne maastoon on saatu tehtyä sellaiset radat, kun sitä vaikeutta aiemmin puhuttiin, joudutaan täällä hakea vähän muista asioista kuin niistä maaston korkeuskäyristä? No kyllä se on vähän yllättänytkin itteni, että miten vaativa tämä loppujen lopuksi oli. Tietysti kun itse on aina suunnistanut näissä maastoissa, niin ne ei ole enää niin vaikeita, mutta varmaan aika monelle suunnistajalle oli kuitenkin aika yllätys, miten vaikeita täältä lakeuksiltakin löytyy.
jonkin verran aikataulusta tai arvioidusta ajasta ollaan jäljessä nyt ja oltiin myös naisissa. Kertooko se juuri sieltä, että siinä on ehkä yllättänyt se vaihteleva maasto ja vaikkapa sitten ne suopursut? No joo, varmasti näin, että yllätti, että noinkin paljon jäätiin tuossa Venlojenkin viestissä, mutta ehkä se suopursu sitten hirasti sen verran, mitä ei otettu niin paljon huomioon ja tietysti virheitäkin on tehty yllättävän paljon. Kiitos oikein paljon ja sitten vielä jännitetään ainakin noita 2- ja 3-sijoja. Kiitos. Ja tässä odotellaan, kun Uko Line, Oskar Hagström lähestyy tätä ensimmäistä väliaikarastia, jossa Stora Tuuna on jo käynyt. Ja vaihdossahan tuo ero oli 6,5 minuuttia. Ja hetken kuluttua täyttyy sitten 6 minuuttia siitä, kun Viktor Svensk tuolla rastilla kävi. Rantarasti, joka on meitä palvellut hyvin tämän yön aikana. Nikola Viestin ensimmäisten rastien suunta tuonne Pakkaskalliolle päin on ollut ja samalla sitten sinne sillalle nousee Oskar Hagström. Ja jälleen muutama sekunti tulee lisää tuosta, kun hän hetken kuluttua tuolta Kukkaniityn laitaa kääntyy kohti uimakoppia. Jotain säätöä siellä nyt tapahtuu tuolla juoksun aikana. Hän ottaa keeli kyllä. Siinä ensimmäiset lisäenergiat otetaan. Todennäköisesti niitä tullaan ottamaan tässä matkan varrella vielä kerran tai kaksi tämän jälkeenkin, koska nyt kun on juostu se 20 minuuttia, niin uskoisin, että Hagströmin suunnitelma on nauttia energiaa 20 minuutin välein juoman kerran. Kokonaismittaosuudella siis 13,2 kilometriä. Ja nyt ollaan siis todellakin kokonaan valoisassa ja arvioitu vaihtoaikahan sitten tämän 6. osuuden päätteeksi oli tuo 5.22, mutta aivan siinä vauhdissa me emme ole. Nyt pääsemme sitten hyvään vauhtiin. Tällä miehellä ei ainakaan jää jalkojen pituudesta kiinni tuo suopurusien ylittäminen, eli Ikaalisten nousevan voiman Teemu Oksanen, joka on murtautunut nyt maajoukkueeseen toden teolla. Viime syksynä jo EM-kisoissa oli mukana sprinttiviestin pronssijoukkueessa ja myöskin maailmancupissa tänä keväänä tai alkukesänä ylsi knockout-sprintissä finaaliin tuolla Sveitsissä. Eli 6 parhaan joukkoon ja on ennen kaikkea tietysti hankkinut nuo parhaat menestyksensä sprintin puolelta, mutta kyllä metsäsuunnistuskin Oksaselta sujuu. Ikaalisten nousevan voiman oma kasvatti ja tässä taitetaan sitten taivalta hyvin jälleen tällaisella laakealla alueella. Varmasti Oksasen Teemulle ihan kuitenkin tutun oloista maastotyyppi, eikä sitä nyt välttämättä niin hirveästi haittaa ole, että jalan pituuttakin riittää tuolla suopursujen seassa juostessa. Ja vaikka Teemun parhaat meritit sieltä sprinttipuolelta onkin, niin parhaimmillaan hän on kyllä ihan erinomainen maastosuunnistaja ja uskon, että on tällä osuudella ihan kova luu. Kyllähän tuo, että loikkimista ja pomppimista tuossa tehdään ja matkaa on sitten 13 kilometriä jossain kohtaa, se alkaa tuntumaan. Ja nyt sitten tehdään 3.60 ja siinä vähän ehkä kirosanakin sieltä. Saattoi sieltä karata jonkunlainen. Nyt on just se, että kaikki näyttää ihan samalta ja muoto ei oikein nouse mistään, mistä saisi hyvin kiinni. Taitaa kuitenkin arvata oikein kummalla puolella sitä etsimänsä rastia on ja nyt se sieltä löytyy, mutta kyllähän tässä pieni virhe tuli. Ja onko siinä sitten Pyrinnön 2. Pascal Fuchs yhdessä kyllä ja vähän tuo Oksasen hätääntyminen jatkui vielä tuossa tuon
leimauksen jälkeen. 10 minuuttia täytyy hetken kuluttua Stora Tuunan käynnistä. Kolmatta joukkuetta odottelemme ja Veli Kangas ja Helsingin suunnistajat on se suunnistaja, jonka tuonne uskomme seuraavaksi saapuvan. Jussi Raasakka toi viestin kolmantena tuohon 5. vaihtoon 10.05 Stora Tuunan jäljessä. Ja sama trendi kuin UK Lineellä Stora Tuunaan nähden, eli aikaero kasvaa. Eikä Raasakka ole vielä tuolla sillalla. Nämä kilpailijat ovat aikaisempien osuuksien viestiviejiä. KV:n Lauri Sild pääsi matkaan 2,5 minuuttia Veli Kankaan perään. KV:lla sitten loppua kohti tuo miehistö ei ehkä ole aivan niin kova kuin nyt näillä kilpakumppaneilla, mutta he ovat tähänkin mennessä venyneet, niin ei anneta tuomioita etukäteen missään nimessä. Yleensä Lauri Sild on myös nähty näillä yöosuuksilla mieluummin kuin valoisalla pitkällä 6. osuudella. Hyvin on kyllä KV vetänyt, niin kuin on tullut todettua, niin tähän asti tätä viestiä. Ja Lauri Sild pääsi siinä matkaan vähän ennen Miika Kirmulaa 24 sekuntia ja kohta nähdään, mikä se ero heidän välillä on. Mutta odotettavissa on kuitenkin, että Helsingin suunnistajat sieltä nyt kolmantena tulee ja tässä nähdäänkin kuvissa Veli Kangas. Mutta aikaero on kyllä kasvanut melko roimasti. Tuo 10 minuuttia vaihtuu 12 minuuttiin, joten vähän jotenkin hankalalta näyttää siinä Velin matkanteko. En tiedä, onko jotakin sattunut. Virhe on ehkä sattunut ainakin. Ja kyllähän tämä kellonaika on sellainen, että monelle tämä tuottaa haasteita saada elimistö käyntiin. Ja sitten jos ei se käynnisty, niin siinä on sitten hyvin vähän tehtävissä. Muistan, että Jani Lakanen ainakin aikanaan oli melkomoisissa haasteissa juuri näiden kellonaikojen suhteen. Ei hän koskaan oikein saanut huippuvuosinaankaan sellaisia ankkuriosuuksia, mitä varmasti kunto olisi edellyttänyt. Haastavaa se tietysti on epäluonnolliseen kellonaikaan juosta kilpaa. Ja monesti vielä tuo edeltävä yö on sellainen, että se nukkuminen on haastavaa. Syöminen pitää ajoittaa sillä tavalla, että ehtii kuitenkin asettua siihen kuntoon, että pystyy sitten juoksemaan. Veli Kankaalla tuo juoksutyyli, se on tuommoinen hyvin eleetön. Tässä tullaan nyt näitä latuuria pitkin sitten tuolta rannasta ylöspäin ja siellä otetaan tarkkaa suuntaa kuntojoukkueiden toimesta. Enitenhän näistä seurajoukkueista mukaan sai tiimejä. Jukola viestii Helsingin suunnistajat 19 kappaletta, Espoon suunta 11, MS Parma 10, samoin kuin Tampereen Pyrintö. Ja mainita täytyy, että Norjan NTNUI on kyllä laajalla joukolla mukana. Jukolassakin 7 joukkuetta. Se on melkoinen määrä ja sehän kyllä myös kuuluu ja näkyy usein täällä kilpailukeskuksessa. Siinä Lauri Sild KV, hänkin joutunut sen minuutin verran antautumaan kärkeen ja ei Miika Kirmulakaan mitenkään super avaus ole, koska hänkään ei vielä ollut tullut tuohon väliaikapisteeseen ja lähti 13.04 kärjellä. Veli Kankaan kyydissä taitetaan taivalta ja siinä hän juuri parhaillaan sivuuttaa sitten Helsingin suunnistajien yhden joukkueen näistä 19. Koittaa asettaa sitten askeleensa tässä varvikossa siten, että mahdollisimman hyvin tuo matka joutuisi eteenpäin. Jonkun verran tuossa on tuollaista kivikkopohjaakin nyt tarjolla ja tässä nähdään tuo ero, että kun huippusuunnistaja siitä loikkii muutamalla askella yli, niin vähän varttuneemmat suunnistajat
joutuvat kyllä asettelemaan jalkansa melko tarkasti tuohon, että ei sitten satu vahinkoja ja pysytään pystyssä. Kärjen osalta 6,5 kilometriä, eli tuo Häjyrasti on seuraavaksi vuorossa. Nyt siellä Kalverasti kävi tuossa rantarastilla, mutta Miika Kirmula on kyllä joutunut jonkun verran antautumaan kärkeen. Ja tässä nyt voi olla, että nuo takaa ajavat joukkueet lähestyy Kalverastia ja Tampereen Pyrintöä, joka siinä kävi heti Kalverasti vanavedessä noin 15 minuuttia kärkeä jäljessä. Kun Viktor Svensk leimaa sitten jo tuolla Häjyrastilla 6,5 kilometrin kohdalla, eli ollaan nyt noin puolessa välissä tätä 6. osuutta ja kyllä kohta aletaan sitten olemaan siinä tilanteessa, että kun noita aikaeroja tuonne saadaan ja mikäli ei mitään ihmeitä ala tapahtumaan, niin tuo Stora Tuunan 5. perättäinen voitto jälleen lisää historiaa. Se alkaa kyllä vahvistua entisestään. Tässä tuo ensimmäinen väliaikarasti, josta Kaleva Rasti ja Tampereen Pyrintö siis noin reilu minuutti sitten menivät. Ja heidän takaansa sitten muun muassa Ikaalisten nouseva Voima, NTNUI ja Pyrinnön kakkosjoukkue on odotuksessa. Teemu Oksasen pienen virheemme tuolla näemme ja samassa kuvassa sitten vilahti Pyrinnön kakkosen Pascal Pux. Pyrinnöllä kyllä todella vahva panos tuolla 5. vaihdossa. 2 joukkuetta 9 parhaan joukossa. Hienoa työtä joukkueelta kyllä, että kakkosjoukkueet harvemmin pyörii tuolla kymppisakissa enää viestin tässä vaiheessa, mutta Pyrinnöllä on kyllä niin laaja materiaali, että heillä se toki on mahdollista. Tässä nähdään sitten NTNUI ja Ikaalisten nouseva Voima ja Pyrinnön kakkonen lähestymässä väliaikarasti ja parisen minuuttia on eroa Kalevan Rasti ja Tampereen Pyrintöön, mutta edelleen ihan hyvin kamppailussa mukana nämäkin joukkueet. Ja tuossa vähän takkunen alku ollut oikeastaan noilla kaikilla edellä kulkevilla suomalaisjoukkueilla, ehkä Lauri Sildiä ja KV:ta lukuun ottamatta, niin se avaa kyllä tietysti mahdollisuuden näillä takana tuleville joukkueille. Ja tämän ensimmäisen 3,7 kilometrin aikana näistä 10 käyneestä joukkueesta, viimeisimpänä Turun Metsäkävet Russan Klipov, niin kaikkein nopein on ollut Stora Tuna UK:n Viktor Svensk. Hallitsee tilannetta kärkipaikalta juoksemalla kaikkein kovinta vauhtia. Nyt me ollaan itkumuurissa, tai itkumuurilla. Arto Katajamäki on täällä vastaavana. Mikä tämä itkumuuri oikein on, jos sun pitäisi selittää se sellaiselle, joka ei asiasta mitään tiedä? No mikäli tuossa leimojen tarkistuksessa löytyy epäselvyyksiä leimoissa, eli kaikkia rastileimoja, mitä pitäisi radalta löytyä, niin tuosta kortilta saada luettua, niin päätyy tänne ja täällä sitten tutkitaan missä vika ja onko vikaa ja sitten päätetään, että hyväksytäänkö vai hylätäänkö. Että meillä on hyvin helppoa, että 2 vaihtoehtoa. Joko hyväksytään tai hylätään. Minkälaisia vaihtoehtoja on tänään tullut eniten? No itse asiassa semmoinen aika tyypillinen nykypäivänä on niin tämmöisiä niin sanottuja mykkiä emittiä, eli ei saada luettua mitään. Eli niin ei saada mitään tietoa, jolloin sitten tietysti siinä vaiheessa ruvetaan, se emittikortissa on tämmöinen pahvinen tarkistusliuska, johon jää jälki tuolta rastileimasimesta, niin siitä niitä tutkitaan sitten niitä piikinjälkiä, että onko ne oikeissa paikoissa, ja se on semmoinen kilpailijan oikeusturva, että jos sieltä löytyy merkit, niin kaikki ok. Ja se on se, että sen varassa mennään, mikäli sähköinen leimaus puuttuu. Ja sitten semmoisia tyypillisiä muita on väärällä hajonnalla käynti, eli on käyty viereisellä rastilla ja eri rastilla kun piti, tai sitten puuttuu kokonaan joku leima, yksittäinen leima. Että ne on semmoisia tavallisimmat. Että täältä pystyy poistumaan tältä itkumuurilta myös onnellisena, että tulee myös hyviä tuloksiakin. Ja moni on poistunutkin, mutta että molempia tunnetiloja on näkynyt, että laidasta laitaan. Että. Niin oikeastaan viimeinen kysymys, että
tuleeko paljon semmoista vänkäämistä urheilijoiden kanssa? Ei oikeastaan, että kyllä kumminkin suurin osa kumminkin on paljon suunnistunut, tietää tämän pelin hengen ja ymmärtää sen, että jos ei löydy sähköistä merkintää kortilla tai sitten ei löydy piikin jälkeen, niin ei siinä ole mitään niin kuin, tavallaan. Vaikka on mielestään käynyt rastilla ja on ihan varmasti ollut siellä, niin jos merkintää ei löydy, niin se on sääntöjen mukaan hylättävä ja meillä ei ole muuta mahdollisuutta. Meillä ei ole oikeutta hyväksyä, jos ei ole jälkeen joko sähköinen tai se pahvimerkintä. Kiitos Arto, sulla vielä työt tässä jatkuu vielä varmasti useita tunteja. Eli tässä on itkumuuri. Oletko Santti joutunut monesti vierailemaan itkumuurilla? Viime aikoina en ihan hirveästi, kun lopetin kilpasuunnistuksen vuonna 2009, mutta ehkä sitä ennen silloin tällöin joskus, hyvin harvoin kuitenkin. Itselläni on katkera muisto yhdestä sprinttikilpailusta, kun juoksin rastista ohi enkä leimannut, enkä mä nyt maalissa millään uskoa, että en ole käynyt. Ja harmillisiksi sen tekee se, että kilpailu käytiin sen verran lähellä nykyistä asuinpaikkaan, että välillä tulee tuo rastikohdan ohi mentyä ja tuo muisto palaa mieleen, mutta näin on ja valitettavastihan näimme tuossa aikaisemmin IFK Göteborgin kakkosjoukkueella, että tuo yksi rasti jäi välistä ja näin ollen tuo joukkue sitten on valitettavasti hylätty. Tämän vuoden kilpailussa, joka etenee siis nyt 6. osuutta 13 kilometrin mittaista taivalta. Jukolan viesti 7 veljeksen hengessä. Täältähän löytyy erilaisia teemoja tähän Aleksis Kiven 7 veljekseen ja Kaukametsäläiset on siis taustayhteisö, joka tätä kilpailua hallinnoi. Tänä vuonna osallistujia tuo reilu 17 000. Aivan ennätyslukemiin ei siis päästy. Nuo ennätyslukemat ovat tuolta ajalta ennen koronaa. Kangasalta silloin tuo 20 000 suunnistajan raja rikottiin. Sieltä nousee Metsän Siimeksestä tuohon tielle numero 2 Uko Linné ja Oskar Hagström. Taittaa taivalta tuosta juomapisteen ohi ja katsomme tuota tilannetta sitten hieman tuolta väliaikapisteen osalta, eli tuo 6,5 kilometriä. Viktor Svensk on siellä käynyt jo lähes 8 minuuttia sitten. Ja tuolla ensimmäisellä väliaikarastillahan ero oli 6.54, eli nyt sitten Viktor Svensk on painanut kaasun pohjaan tai Hagströmillä on ollut jotain haasteita, koska nyt ero tulee olemaan sitten jo pulska 8 minuuttia, kun hän tuosta tuonne häjyrastille kiipeää. Ohittaa siinä aiempien osuuksien kilpailijoita ja näin tuo tarkka ero on 8 minuuttia 12 sekuntia. Tässä vaiheessa minuutti 40 sekuntia on Viktor Svensk ollut nopeampi kuin Oskar Hagström tällä osuudella. Ja tuo tilanne, jonka tuossa näette, on tuolta ensimmäistä väliaikarastilta, eli rantarastilta. Ja siitä tuo ero tosiaan tuo reilun minuutin sitten kasvanut, kun täällä jo numero 1 sitten jatkaa matkaa seuraavalle pisteelle 7,9. Eli ollaan tuolla Majarastilla. Tuo pieni jyrkänne ja nyt siihen tultiin vähän eri suunnasta kuin yöosuuksilla. Ja siinä nähdään, siinä on aika hyvät urat jo tällä rastilla näiden yöosuuksien jälkeen tullut ja siitä Viktor Svensk lähti just tuommoista vahvaa uraa pitkin kohti seuraavaa rastia. Viime vuonnahan Jukolla juostiin Porvoossa Epoon kylässä ja viime viikolla
Porvoo-Jukolan ratamestariryhmä kävi tuolla maastossa katsomassa hieman noita jälkiä ja hämmentävän vähän oli tuollaisia isoja jälkiä näistä urista enää olemassa. Eli luonto korjaa myöskin hyvin nopeasti itsensä, eikä näitä uria välttämättä enää vuoden 2 päästä sitten juurikaan tuolta havaitse, tai ne ovat häipyneet tuollaisiksi pieniksi poluiksi, vaikka ne nyt suoraan tämän tapahtuman jälkeen näyttävätkin melko rajulta. Ja tämä on tietysti myöskin tärkeää, tällainen luontokartoitus ja jälkien seuraaminen, millä tavalla suuri tapahtuma vaikuttaa luonnon kulumiseen, ja se on myöskin Jukolan järjestäjien tarkasti otettava jatkossakin huomioon, kun tapahtumia järjestetään. Tänään kilpaillaan siis Kauhavalla, tai tänä viikonloppuna on kilpailtu Kauhavalla. Vuoden päästä Jukola on Mikkelissä. Ja sen jälkeen siirrytään sitten Kotkaan, Vuokattiin ja Espooseen. Näin tuo maantieteellinen kattavuus tällä tapahtumalla on varsin laaja, ja tällä hetkellä hakuprosessi on käynnissä sitten jo vuoden 2029 ja 2030 Jukolan viestejä. Ari Nenonen, Nenosen veljekset, miten tämä päivä on mennyt? Ihan hyvin, ainakin omalta osalta tähän harjoittelumäärään nähen, niin ihan hyvää kyytiä päästä tulemaan. Te olette siis oikea veljessarja? Kyllä ollaan. Miten te olette päätyneet Jukolan? Tuossa kotikonnuilla oli 2014 Vehmersalmella Jukola, niin joku veljeksistä se heitti, että sinne se on lähettävä. Sitten lyötiin kättä päälle ja lähettiin. Mitä monta veljestä olette? Minä olen nuorin. Ja montako olette? Niin 7 veljestä on kokonaan kyllä. Kaikki on pakko olla mukana? Kyllä on. Miten hyvin se onnistuu? Kyllä se on toistaiseksi onnistunut ihan hyvin. Onko yksi kerta jäänyt välistä loukkaantumisen vuoksi? Muuten on ollut 8 kertaa ollut koko veljesarjalla nyt liikenteessä. Kuulostaa hyvältä. Kiitos. Kiitos. Ja näitä veljessarjoja on historiassa ollut useampiakin, ja nyt on tullut erilaisia sukujoukkueita, perhejoukkueita, jossa eri sukupolvetkin sitten kisailevat tai osallistuvat samassa joukkueessa. Näin saadaan sitten karttakuva, ja siinä on tuollainen pitkä rastiväli 1920. Onko tuossa, Antti Harju, edes teoriassa vaihtoehtoa kiertää tuolta polkujen kautta rastivälisuunnassa oikealta? En usko, että näille kärkijoukkoille ainakaan se on vaihtoehto. Että kyllähän tässä suoraan tulee mennä, ja Viktor Svensk siinä aika optimaalisesti sitä suoraa reittiä tällä hetkellä toteuttaa. Vähän peitteisyyttä varmastikin tuossa matkan varrella on, mutta on myös hyvin avointa, että kompassi on todella tärkeää ja yrittää havainnoida sieltä etumaastosta noita suurempia kohoumia. Hän just tässä näillä kumpareilla menee, ja uskon, että on hyvin kartalla. Kohta on tuommoinen soistuva maan ylitys, ja siinä on taas hyvin matalaa muotoa, että siitä ei oikein saa hyvin kiinni, mutta sitten taas tuossa vasemmalla puolella on noita pitkulaisia kumpareita, mitkä hänen tulisi kyllä ainakin rekisteröidä, jos ei niiden kautta juokse. Ja sitten taas rastia lähestyminen on aika tommoinen peitteinen ja pienimuotoinen, että siinä pitää olla kyllä tarkkana. Tuo kielletty alue tuossa juoksusuunnassa vasemmalla, se on osittain merkitty myöskin kielletty alueen nauhalla, eli tuo yhtenäinen violetti viiva tuo ruudukon ympärillä kertoo siitä, että tuo osuus on nimenomaan nauhoitettu tuollaisella Jukola Stop-nauhalla. Siitä nauhan päästä sitten ainakin kuntosuunnistajat saavat hyvin kiinni, että mistä kohtaa lähdetään tuota rastia ottamaan. Vaikuttaa siltä, että myös Viktor Svensk käy sieltä ottamassa kiinni. Ei hänen tarvitse kiinni ottaa, mutta hän käy varmistamassa siitä ja juoksulinjan, ja jatkaa sitten kielletyn alueen vierustaa todennäköisesti, ja siinä on vähän kuviorajaakin, eli metsätyyppi siinä vähän vaihtuu.
Mutta ihan haastava rastinotto kyllä tuonne alarinteeseen tuommoinen jyrkänne, ja siinä oli vähän vihreätä, eli se kuvaa sitä, että se näkyvyys siinä ei ole välttämättä ihan yhtä hyvä kuin tuolla päällysteellä. Tässä taitaa taivalta KV:n Lauri Sild. Samanaikaisesti voidaan todeta, että tuolla toisella väliaikarastilla Veli Kangas on 13.53 kärkeä, eli Emil Svenskia jäljessä. Ja tässä juuri tuo tilanne tuolta häjyrastilta 15 minuuttia täyttyy. Ja sinne saadaan nyt juuri sitten Lauri Sild. Ja perässä on Miika Kirmula. Tänään on valittu punaiset pitkät housut Kirmulalla tuohon viestiin. Kirmulalla on ihan hyvä sektori nyt tässä ollut näiden väliaikapisteiden välillä, että hän on saanut Lauri Sildin kiinni ja ei ole hirveästi jäänyt lisää kärkeä myöskään, että on saanut hyvin rytmistä kiinni ja tyylikkäät suorat housut juhlapäivänä mies pukenut päälle. Kunnon tuosta kulmahousua. Missä on sitten Tampereen Pyrite ja Mikko Eerola. Ensimmäisellä väliaikarastilla Eerola hengitti Kirmulan niskaa ja nyt kun Kirmulalla tuo sektori on ollut hyvä, niin Eerola ei ole nyt aivan tuossa ainakaan imussa. No siinä näkyy juuri sitten parhaillaan Mikko Eerola kuvissa. Siinä on nyt 49 sekuntia Kirmulan selkään matkaa. Ja näin Tampereen Pyrite jatkaa 6. sijalla. Tässä tämänvuotisessa Jukolassa. Ja seuraavalle väliaikarastille sitten pudottelee siinä Ukolinen ja Oskar Hagström. ...7.48, eli nyt sitten on hieman tuo ero supistunut. Se oli 8.12 tuolla edellisellä väliaikarastilla ja nyt Hagström on pystynyt parisenkymmentä sekuntia siitä ottamaan pois. Ihan hyvä rytmi nyt Ukolinellä päällä tässä vaiheessa ja Hagström ja Viktor Svensk etenee suurin piirtein samaa vauhtia. Katsotaanpa tuolta taustalta sitten, miten meidän painipartiollamme menee ja Petra Ollin joukkueella 3. osuudelta Julia Haapoja on tullut vaihtoon siellä 706. Kaiken kaikkiaan nyt tuolta 3. osuudelta on saatu vaihtoon 807 joukkuetta. Viimeisimpänä No Stars 4. osuudelta vaihdossa 243 joukkuetta, eli kyllähän tämä aikaerojen suuruus tässä on merkille pantavaa. 5. osuudelta vaihdossa 79 joukkuetta. Kun Viktor Svensk lähestyy sitten jo tuota 9,6 kilometrin väliaikaa ja käy siellä ja samanaikaisesti saadaan sitten tällainen 4 miehen letka tähän 6,5 kilometrin Teemu Oksasen johdolla sitten siinä nouski perässä NTNUI, Tampereen Pyrynän kakkosjoukkue sekä Turun Metsänkävijät, eli tässä on hyvää vääntöä nyt näiden miesten kesken ja eroa tuonne eteenpäin. Mikko Eerolaan on tuollainen 2 minuuttia. Kyllä, ja sitten Miika Kirmula ja Lauri Sildiin 3 minuuttia, mutta siinä poikien partio näytti etenevän oikein tehokkaasti, eli ihan hyvä kisa me tästä vielä varmaan saadaan, että ei nyt mahdottoman kaukana ole kuitenkaan tuossa KV ja Kalevan rasti tuntumassa nämä joukkoet, ja kyllähän siellä sitten se Veli Kangas, joka Helsingin suunnistajien viestiviä ennen tuota 3. paikkaa pitää, niin ei hänkään nyt täysin tavoittamattomissa vielä ole, ja meillä on kuitenkin vielä melkein 16 kilometrin ankkuriosuus tässä tulossa. Kangas on itse asiassa ollut tästä kärkikymmeniköstä kaikkein hitain tuohon toiselle väliaikarastille. Ero Viktor Svenskiin on lähestulkoon 4 minuuttia. Toki Svensk kulkee nyt omilla luvuillaan jälleen kerran. Tässä sitten hieman karttakuvaa tuosta alueesta, joka päättyy tuohon rastille 25, eli tuo kivi.
väliaikarasti 11 kilometrin kohdalla. Stura Tuna siis kävi hetki sitten tuossa edellisellä väliaikarastilla rastilla 21 ja kellot ovat käynnissä sitten UK-Linneen nähden, miten tuo ero kehittyy. Tässä nähdään nämä jo edeltävillä osuuksilla käytössä olleet hajonnat tulee täyteen tässä ja sen takia tämä on avattu tähän tämä karttakuva. Siinä on ollut aika tehokaskin hajonta useamman rastivälin voimin siinä ja Stura Tuna toki ei hirveästi tarvitse niistä hajonnoista välittää, kun menee siellä yksikseen muiden edellä, mutta siinä ne kuitenkin oli ja tuossa nähtiin tosiaan tuokin rasti, mikä hänellä on kohta edessä mahdollisesti, missä edellisellä osuudella oli joillakin joukkueilla vähän hankaluuksia. IFK Göteborg käy 11 tuolla toisella väliaikarastilla. Elias Jonsson nyt ero kärkeen 20 minuuttia 28 sekuntia. Ja Veli Kangas, Helsingin suunnistajat, taivaltaa tässä. Siinä edeltävien osuuksien aika vahvaakin uraa Veli Kangas hyödyntää. Tässä on myös hyvä tämmöinen niin kuin kuva tästä kalliomaastotyypistä täällä, eli hyvin matalaa muotoa ja sitten välillä aina joku suopätkä ja sitten siellä takana taas nousee vähän kalliota, mutta mikään asia tässä näkökentässä ei nyt nouse mitenkään hirveän huomattavasti esille sillä tapaa, että voisi niinku semmoista perinteistä käyräsuunnistusta tässä harrastaa. Ja nuo soiden reunatkin ovat tietysti tuollaisia kaarevia muotoja, joista sitten pitää katsoa kompassilla kyllä tarkkaan on tuo lähtösuunta, missä kulmassa sieltä irtaudutaan. OL Norska lähestyy seuraavaksi tuota 6,5 kilometrin kohtaa, samoin Pankri-Sandstad. Uli sekä Arvid Björk vievät siellä viestiä ja 21 minuuttia 45 sekuntia on ero kärkeen ja Stura Tunaan. Ja nyt sitten Veli Kangasta odotellaan tähän rastille. Hän oli 13 minuuttia 53 sekuntia jäljessä tuolla edellisellä väliaikarastilla. Tässä tuo tilanne 1,5 kilometriä aikaisemmin ja Veli Kankaalla nyt hieman ollut tuo askeva trendi suorituksessaan, eli aikaero on jokaisella pisteellä kyllä kasvanut. Toki vastassa on maailmanluokan menijöitä. Ja sieltä saapuu Helsingin suunnistajien mies. Pudottelee tuohon rastille tyylikkäästi. Ja tämä jakso on mennyt varsin hyvin nyt 14.06, eli vain 10 sekuntia on tullut lisää eroa. Siinä Veli Kankaalla on nyt ihan hyvä rytmi päällä taas. Enkä usko, että takaa niin mahdottomasti häntä tavoittaa tällä sektorilla. Linnut laulavat kesäisessä aamussa täällä Kauhavalla, kun Jukolan viestin 6. osuus on käynnissä. Ja se on taipumassa jo kärjen osalta kohta viimeisille kilometreille. Odotuksessa on, että hetkenä minä hyvänsä KV Lauri Silt tai mahdollisesti Kalevan Rasti Miika Kirmula voisi näkökenttään ilmestyä. Edellisellä väliaikarastilla ero heillä oli 15 minuuttia ja nyt se on jo reilut, mutta sieltä Kirmula tulee ja onko KV vielä tuntumassa? Ja katsopas, Mikko Erola on ajanut nyt tuon eron kiinni. Tampereen Pyrinön oma kasvatti, joka on hankkinut hyvää kokemusta ja vauhtia viestiliikosta. Siinä on nyt Lauri Sild hiukan ehkä tiukilla. Siinä on tuollainen 6-7 sekuntia nyt eroa Kalevan Rastiin ja Tampereen Pyrintöön.
Eerola joutui Tiiumilassa melko tiukkaa paikkaa ja kovia tykkejä vastaan juoksemaan. Nyt hän on suoriutunut tässä vaiheessa täällä Jukolassa kyllä verrattain hyvin tästä 6. osuudestaan tässä vaiheessa. Tuolla 3. väliaikarastilla siis sijoitus on 5. 15.31 on ero kärkeen ja on pystynyt jopa saamuttamaan hieman sitten tai pienentämään eroa Viktor Svenskiin tällä sektorilla. Tilanne alkaa aikaerojen suhteen kyllä vakioitua nyt varsinkin kärkikaksikon osalta, mutta ehkä tuossa nyt Helsingin suunnistajien Velikankaalla tuo tilanne on takaajiin nähden sellainen, mitä tässä kyllä seurataan mielenkiinnolla, koska nyt se on sen alle 1,5 minuuttia, eli ei se Velikankaalta ainakaan virhettä salli, koska hyvin äkkiä Mika Kirmulan ja Mikko Eerolan paita alkaa sitten siellä taustapeilissä vilkkumaan. Samalla kun UK-lineet saapuu tuonne 9,6 kilometriin ja yhtäaikaisesti sitten Stora Tuuna 11 kilometriin. Eli tässä näkyy nyt sitten konkreettisesti tuo ero 1 ja 2 välillä, eli se on matkallisesti se 1,4 kilometriä. Joo, onhan se iso. Se on toki tässä muutaman osuuden verran nyt ollut suurin piirtein sitä samaa luokkaa. Line kävi lähimmillään siellä hieman alle 6 minuutin, mutta nyt ero on sitten vakiintunut tähän 7-8 minuuttiin. Koven jälkeen odotukseen seuraavaksi sitten tuo nelikko, jossa Teemu Oksanen ja Ikallisten nouseva voima oli viimeksi kärkipaikalla. Mukana myös NTN Nui, joka siitä juuri pudotteleekin tuohon rastille. Sigurd Pauseviet leimaa nyt ensimmäisenä tästä ryhmästä ja onko tämä enää ryhmä ollenkaan. Sieltä tulee Oksanen, siinä tulee Pascal Puks. Yksi on joukosta poissa, eli missä on Ruslan Glibov ja Turun metsänkävijät. Mahdollisesti on ollut hajontaa tässä ja Glibov ei ole sitten näiden kavereiden kanssa juossut samoja rastivälejä tai sitten hänelle on tullut virhe. Sitä me emme tässä tilanteessa pysty nyt arvioimaan tuon tarkemmin valitettavasti. 7,9 kilometrin kohdalla ollaan ja siellä sitten oksat heilahtelevat, mutta ne eivät taineet heilahdella Glibovin vuoksi, vaan sieltä tulee tämä ukrainalaissuunnistaja. Joka aikaisemmin edusti myöskin UK Ravinenia ja kilpaili aina vähän maasta riippuen sitten viesteissä eri joukkoissa, mutta päätyy nyt tälle kaudelle sitten kokonaisuudessaan siirtymään Turun metsänkävijöiden väreihin. Tässä ollaan pyrinnä Mikko Eerolan kyydissä. Ei näy ihan oikealla välittömässä lähimaastossa eikä vasemmallakaan näitä kavereita. Miika Kirmulaa tai Lauri Sildiä. Onko miesten tiet sitten eronneet tällä pidemmällä raastivälillä? Määrätietoisen näköisesti Eerola siinä juoksee ja vauhti on hyvää. Tiiumilassa hänellä oli hieman vaikeuksia tällä toiseksi viimeisellä osuudella, mutta nyt on vaikuttanut siltä, että Eerolan kunto on jonkin verran parantunut siitä. Kirmula siinä Eerolan takana itse asiassa taitaa olla. Kyllä, pyrinnän paita näkyy siellä vilkahtelee tuo punainen paita, eli nyt Mikko Eerola on tässä siirtynyt ehkä vähän sujuvammalla toteutuksella sitten Kirmulan edelle. Niin näyttäisi, että Kirmula olisi tuohon 19 rastille mitään virhettä tehnyt, mutta
kun miehet edellisen kerran leimasivat, niin Kirmula oli edellä. Ja siinä rastilla kävi Uko Koore, Isak von Krusenstjerna, sprintin maailmanmestari muutaman vuoden takaa. Ja heillä ankkurina sitten Jonas Gustafsson, sprinttimiehet vahvoina tässä joukkueessa. Toki Gustafssonilta löytyy myöskin erinomainen Jukola-suoritus. Ja eihän nämä suunnistajat kukaan puhtaita sprinttereitä ole. Kyllähän jokainen varmasti tähän lajin pariin on juuri näiden suoritusten takia aikanaan eksyytyneet. Metsäsuunnistus on se perusmuoto ja siitä kaikki lähtee liikkeelle, mutta tämä arvokisojen jakautuminen tietysti vuorovuosin sprintti- ja metsämatkoille on tehnyt sen, että jonkun verran sitten kilpailukaudella myös noita painotuksia tehdään. IFK Göteborg nyt 12. 21 minuuttia 41 sekuntia johtavan Stora Tuunan takana. Stora Tuunahan on jo käynyt tuolla 5. väliaikarastilla 11 kilometrissä. Tämä kuva tulee 4. väliaikarastilta 9,6 kilometristä. Ja nyt voisi olla sitten pikkuhiljaa aika jälleen Veli Kankaan saapua tälle rastille. Hän oli edellisessä väliajassa 14.06 johtavaa jäljessä. Ja Uko Linné ja Oskar Hagström siinä taittaa taivalta, saapuu tuolle metsäautotielle ja käyttää sitten sitä hetken matkaa hyväkseen ja ottaa siitä varmastikin vähän virkistystä, vai ei tarvitse tällä kertaa, näköjään pystyy jatkamaan ilman ja lähestyy sitten tuota 11 kilometrin väliaikarastia. Hyvän näköinen on rytmi Hagströmilläkin tässä vaiheessa. Ei näytä matka hirveästi painavan, vaan päinvastoin yrittää puristaa ihan selkeästi tässä polkupätkällä. Ja nyt odotellaan, josko mahdollisesti Helsingin suunnistajat saapuisi tähän seuraavalle väliaikarastille. .06 oli siis se aikaero tuossa edellisellä rastilla, joten koko ajan sitä hieman tulee lisää. 7,9 kilometriä oli tuo edellinen rasti ja samalla sitten jo Viktor Svensk alkaa hiljalleen lähestyä viimeisiä rastivälejä tällä 6. osuudella ja on sitten valmiina lähettämään velipoikansa Emil Svenskin tuonne ankkuriosuudelle. Stora Tuunan näytöstä tämä on ollut oikeastaan siitä 3. osuuden alkupuolelta lähtien ja sitä näytöstä on sitten luvassa vielä tuo vajaat 16 kilometriä. Veli Kankaalla nyt tuo aikaero jälleen kyllä suurenee melko reilusti ja se avaa kyllä mahdollisuuksia siellä takana sekä Kalevan rasti Miika Kirmulalle että Tampereen Pyrinnön Mikko Eerolalle. Ja näin käy, että sieltä ensimmäisenä puskasta sukeltaa Mikko Eerola, hänen perässään Veli Kangas, sitten Miika Kirmula ja Lauri Sild KV sitkeästi pysyttelee tuossa matkassa mukana ja näillä miehillä tästä vielä matkaa tuo reilu 3,5 kilometriä vaihtoon ja tietysti Veli Kankaalla nyt ollut kaikkein tikkuisin taivaalla. Mitä luulet, kestääkö Helsingin suunnistajan mies tässä vauhdissa?
kyllähän nämä taka-ajat on kovempaa tullut ja Mikko Eerolalla näyttää olevan aika hyvä veto päällä, että Miika Kirmulalla ei ole mitään tarvetta siinä mennä johtajan paikalle, vaan seurailee vaan. Että katsotaan nyt, että pystyykö veli Kangas tulemaan tuossa mukana. Lauri siltä aika rennon näköisesti oli tarkkailuasemissa siinä porukassa ja tässä Sture Thuna jo lähestyy vaihtoon. Toisiksi viimeinen rasti on Viktor Svenskillä leimattuna. Tämä 23-vuotias veljessarjan nuorin on tuomassa viestiä Emil Svenskille, jolla ikää siis 31 vuotta. Ja hän sitten lähtee viimeistelemään tätä näytöstyylistä suoritusta, jonka Sture Thuna on meille tarjoinut tämän yön ja aamun aikana. Noin 15 minuuttia ollaan tuosta ratamestarin arvioimasta ajasta perässä kärjen osalta ja siihen voidaan sitten laittaa vielä se 8 minuuttia päälle muiden osalta. Sture Thuna on tehnyt kyllä hämmästyttävän vähän virheitä tämän kilpailun aikana tähän mennessä ja se on kyllä takuu sille, että tässä tilanteessa ollaan, kun viimeiseen vaihtoon saadaan Sture Thuna kärkipaikalla kellon lyödessä 5.38 sunnuntai-aamuna. Näin leimaa Viktor Svensk tuossa vaihdossa, luovuttaa karttansa ja sen jälkeen kiertää tuon hevosen kengän ja antaa karttatelineeltä ankkuriosuuden tehtävät veljelleen Emil Svenskille. Ja tämä kilpailu on päässyt sitten viimeiselle osuudelle Lakia Jukola 2024. Se on tuota viimeistä osuutta ja huipennusta vaille valmis. Emil Svensk pääsee aika tuttuun paikkaan taas. Pikkuveli tuo sieltä viestin kärjessä ja hänellä on vain yksi tehtävä, hoitaa homma kotiin. Nyt se on ehkä ennakkoon aavistuksen verran helpompaa. Viime vuonna hän starttasi taka-ajoasemassa Porvoon Jukolassa ja Lukas Liiland tarjosi tiukan vastuksen. Emil Svensk ratkaisi voiton vasta ihan siinä ankkurioisuuden lopussa, mutta nyt hänellä on kyllä aika turvallinen johtoasema ja hän toki tietää sen myös itse. Silloin nähtiin vähän tuollaista taktistakin peliä ja Svenskillä itselläänkin oli vähän suorituksessaan pientä hapuilua siellä matkan varrella, mutta lopulta ei antanut sitten viimeisillä 100 metrillä yllättää itseään, vaan vei Sture Thunan tuohon historialliseen 4. perättäiseen voittoon. Ja kyllä nyt tosiaan, kuten on tullut todettua, ollaan varmasti näkemässä uutta historiaa ja tuo 5. perättäinen voitto on tuota viimeistelyä vaille valmis. Under dagens lopp? Ja, men jag har försökt att hålla det stabilt och sprungit fort där det var lite lättare och försökt hålla i tekniskt i de svåra partierna. Har väl gjort det ganska bra ändå. Svajar ut på någon sträcka, men jag är väldigt nöjd ändå liksom. Så jag har ingen aning hur fort jag har sprungit. Jag vet inte om de har tagit in någonting bakom eller inte, så det är jättesvårt att säga. De har inte gjort det. Okej, ja, det var skönt att höra i alla fall. Så, du har haft tid också att fundera på vad du ska säga i intervjun. Är det något speciellt som du har tänkt på? Nej, jag vet inte om det var något speciellt. Det var kul för jag och Henke Johannesson, vi snackade igår kväll om att vi skulle orientera som Jesper och springa som Emil. Men nu sprang ju Jesper så jäkla snabbt och bra, så då sa vi innan att det är bara springa som Jesper så är det lugnt. Vi hoppar över och springa som Emil. Vad kul ni har det. Grattis! Ja, tack så jättemycket. Ja tyytyväinen hän toki Viktor Svensk tuohon omaan suoritukseensa oli tuota samaa varmaa tasaista suorittamista ja sitten tuossa lopussa olivat Henrik Johannessonin kanssa jotain sopineet, saitko pipo kiinni, mitä siinä oikein oli taustalla? Jostain niin kuin Jesper. Yleensä juostaan niin kuin Emil, mutta nyt juostiin niin kuin Jesper, että Jesper veti niin hyvin.
Ukollinen kilpailussa yhtä vakuuttavasti tällä hetkellä kakkospaikalla Oskar Hagström. Tuo viestiä ja katsoo sitten vielä reitin valinnan tuolla hiekkatiellä, mitä kautta hän pyrkii näille viimeisille rasteille. Kahdeksan minuuttia aika lailla tuo aikaero nyt on ollut tässä viimeisillä väliaikarasteilla näiden suunnistajien kesken. Onko lopussa sitten tullut muutosta suuntaan tai toiseen? Hetken kuluttua sen näemme. Suomalaisten taistelu on nyt tällä hetkellä tuolla 3. sijasta. Ja siinä taistelussa ovat mukana Helsingin suunnistajat Kalevan Rasti, Tampereen Pyrintö sekä KV. Jos ankkuriosuuden lähdetään näiden joukkueiden osalta yhtä aikaa, niin kenenkä puolesta Pipo laittaisit roposi? Siellä on ihan kovia äijä. Thomas Krivda, Fabian Abersold, Daniel Vandas, Arttu Syrjäläinen. Kyllähän Krivda näistä on maastosuunnistuksessa kansainvälisesti se kovin nimi, mutta nyt ollaan täällä Suomessa, nyt ollaan täällä Pohjanmaalla, niin se voi antaa Artullekin pienen mahdollisuuden. Fabian Abersold, Pyrinnön ankkuri, hänellä on erittäin kova loppuveto, mutta pitäisi ensin selvittää tuo 14-15 kilsaa tätä suomalaista maastosuunnistusta hajonnoilla. On nähty häneltä, hän on juossut Pyrinnön ankkurina ennenkin, mutta pikkusen semmoisia ehkä epävarmoja vetoja tähän asti, mutta voihan se olla. Jos sukunimi on ennen. Simona Abersold on naisten puolella yksi maailman kovimmista suunnistajista, lähinnä Tuve Alexanderssonin ohella, ja Fabian on hänen veljensä, joten tiedä häntä. Isä Christian otti silloin viestin maailmanmestaruuksia 90-luvulla, joten geenit ovat kyllä kohdillaan, ja Fabian Abersoldhan oli Tampereen Pyrinnön ankkurina Tiiumilassa vuosi sitten, kun Pyrintö ylti kakkossijalle. Viime vuoden Porgo-Jukolassa Abersold ei kyennyt aivan yhtä vahvaan suoritukseen, mutta toi kuitenkin Pyrinnön 4. silloin. Helsingin suunnistajien takana Olli Ojanaho pystyy tuossa ankkuriosuudella sitten nitistämään kyllä melko selkeästikin Fabian Abersoldin. Tässä nähdään, kun Mikko Eerola käynyt tuolla 11 kilometrin kohdalla, aikaero 16 minuuttia 16 sekuntia, ja onko sitten niin, että hän on pystynyt jättämään näitä muita. Sieltä tulee Kirmula, ilmeisesti pieni virhe tuossa tuli. Saattoi olla tuo sama rasti, mitä edellisen osuuden viesti vei, ja Lauri Nenonen pummasi vähän enemmän. Kirmulalla vähän kiire vaikutti siinä olevan. Sitten Lauri Sild, ja onko nyt käynyt niin, että Helsingin suunnistajien Veli Kangas on tästä pudonnut? Ei ainakaan ehditty häntä kuviin saamaan, kun Uko Linné ja Oskar Hagström on nyt lähestymässä sitten viimeistä rastia, on käynyt tuossa toisiksi viimeisellä, ja tuonne 8 minuuttiin 20 sekuntiin se ero sitten painuu, ja onhan se niin valtava, että ei siinä Emil Svensk kyllä, ei hänen tarvitse mitään ihmeitä tehdä, eli kunhan vain säilyy ehjänä ja leimaa rastit järjestyksessä, niin uhka takaa on kyllä varsin pieni. Kyllä se näin on, että ero on melko turvallinen tuonne taakse. Ja kävikö siinä vielä sitten Lineellä tuollainen pieni hama, eli meni tuonne väärälle viimeiselle rastille, mutta käy sen jälkeen hakemassa tuon oikean, eli tuli varmuudeksi tämmöinen tuplaleimaus.
Siinä hukkuu muutama sekunti. Tuo aika oli 8.19 tuolla toisiksi viimeisellä rastilla ja siihen tulee nyt tuollainen vajaa 10 sekuntia lisää tuon ylimääräisen mutkan takia. Ja siinä UK Linee toisena vaihdossa ja ankkuriosuudelle lähtee sitten Albin Riedefeldt. Parin vuoden takainen keskimatkan Euroopan mestari, joka sai ankkuroida UK Lineen tuon Tiumilla voittoon muutama vuosi sitten, mutta tänään Jukolan Viestin voitto, se jää edelleen kyllä haaveeksi, ellei mitään ihmeitä tapahdu ja haavereita satu Stora Tuunalle. Ja kyllä tuo ero tuonne taaksepäinkin melko turvallinen on, kun katsotaan, että siinä on tuollainen toinen 8 minuuttia ennen kuin sitten taka-ajat tulevat. Riippuen millä tavalla tuo loppu sitten sujuu niin Pyrinnöltä, Kalevan rastilta, KV:ltä kuin Helsingin suunnistajilta. Ja Veli Kangas on nyt Lauri Sildin takana tuollaisen 17 sekuntia tuolla 5. väliaikarastilla 11 kilometrin kohdalla. Ja nyt odotellaan sitten seuraavan näitä suomalaisjoukkueita, jotka käy sitten keskenään kovaa kamppailua tuosta kolmossijasta tällä hetkellä. Ja totta kai täytyy muistaa, että sieltä taustalta edelleen voi joukkueita nousta. Muun muassa NT Nuilla on kova ankkuri Erik Langedal Breivik. Tässä NT Nui tulee juuri tähän väliaikarastille ja on se 3 minuuttia muun muassa Kalverasti ja KV:n takana. Lähtee hieman lähtösuuntaan kyllä varsin suuntaan. erikoinen verrattuna kaikkiin muihin tähän mennessä. Ilmeisesti lähtee toteuttamaan sitten suoralla valinnalla tuota, tiedä häntä. Det är stort avstånd. Ja. Okay. Oskar Hagström, hur mycket du tittar framför dig och hoppas på att se Viktor? Nej, inte så mycket tyvärr. Man kan alltid hoppas, men det kändes från början som att det kommer vara svårt att knapra tid på de här svenskbröderna. Jag vet inte vad de har växt upp på för slags mat, men de är helt otroliga. Hur är det med bakåt? Har du tittat bakåt då? Ja, men jag visste ju att Kirmila eller Kalvar Rasti skulle gå ut hyfsat nära bakom. Men jag har ju ändå tänkt att om jag bara håller ihop orienteringen så borde han nog inte komma ifatt. Så jag har inte sneglat så mycket bakåt. Det var någon gång jag tyckte jag hörde någonting, men då var det en kameraman som låg bakom, så det var lite skönt. Hur kändes det? Ja? Jo, men lite stressigt så, det är alltid. Man vill ju springa bra när man har kameran på sig i Sverige. Ja, men du har gjort det jättebra. Tack så du ha. Ja, tack så mycket. Siinä nähdään Pyrinnön Mikko Eerola, joka on kolmantena. Ilmeisesti Kirmula ja Lauri Silti ei ole ihan siinä selän takana. Hyvä osuus Eerolalla tässä takana ja lähettää, kun hän saa hoidettua vielä nämä viimeiset rastit tällä osuudella kunnialla, niin lähettää Fabian Apersoldin matkaan. Oskar Hagström totesi vain, että kyllä nämä veljekset aika uskomattomia ovat, että ei siinä mitään ole tehtävissä ja tietysti toivoi, että olisi voinut nähdä vaikka vilauksen sieltä Stora Tuunan paidasta, mutta ei toisaalta siihen kyllä uskonut ja takaa. Ehkä vähän Kirmulaa pelkäsi, että Kirmula sieltä saattaisi tulla muutaman kerran, katsoi taakseen, mutta se olikin vain kameramies, kuten tässä äsken Mikko Eerola samalla tavalla vilkaisi taakse. Eerolalta kyllä todella hyvä osuus tänään. Nyt on ollut Mikon päivä aivan ehdottomasti. On ollut hieno ja hienosti käänsi tuossa nämä kamppailut edukseen. Kalevan Rastia ja KV:tä vastaan ja myös tietysti Helsingin suunnistajia vastaan. – 14 minuuttia on nyt kulunut siitä, kun tuolla toisiksi viimeisellä rastilla on kärki käynyt ja 6 minuuttia siitä, kun UK Linee siellä kävi. Tässä Miika Kirmula taittaa taivalta samoilla sektoreilla, missä hetki sitten Mikko Eerola.
Tämä on tietysti tällainen fyysinen pätkä, että jos vain vielä juoksuvoimaa riittää, niin tässäkin pystyy sekunteja pelaamaan puolelle. Kyllä. Taitaa olla niin, että tähän metsikköön, mihin Miika nyt sukeltaa, niin siellä on vielä rasti jemmattuna. Hänen täytyy vielä yksi tarkka piste ottaa ennen kuin sitten lopullisesti ollaan tässä lentokenttäalueella. Ja siellä taitaa vilkahdella nyt Mikko Eerolan hahmo tuolla kauempana tuolla metsän laidassa, tuo numeroliivi ja punainen vilkku, ja tuota aika tyhjää aluetta nyt tullaan sitten läpi kohti tuota rastia. Kuinka Eerola tuon lipun leimaa, ollaan nyt sillä alueella, jossa seuratoveri Aleksi Niemelä taisi olla vähän vaikeuksia. Vaikuttaa siltä, että ainakin Eerolan eteneminen tämän drone-kuvan perusteella on ihan määrätietoista ja hän on hommansa hoitanut ja nyt on sitten vaan tämä loppuveto enää jäljellä ja yrittää tietysti pitää nämä taka-ajat loitolla, että Fabian Apersot pääsi siinä yksin maastoon, kun sitten taas Miika Kirmulalla varmaan on kovasti ajatuksia, että jos sen Eerola vielä saisi tähän loppuun kiinni. Tietää kyllä, todennäköisesti Kirmula teki tuolla virheen ja tietää kyllä, että on vähän niin kuin takaa jo asemassa tässä. Ja näin Mikko Eerola, Tampereen Pyritö, lähestyy tuota toisiksi viimeistä rastia. Vahva viestimies ja tänään kyllä todella plusmerkkinen suoritus. Pystyy tuomaan Pyrinnön nyt kolmantena vaihtoon. On ollut tällä osuudella 3 minuuttia hitaampi kuin Viktor Svensk ja reilu minuutin hitaampi kuin Oskar Hagström, mutta hyvää tekemistä ehdottomasti Mikko Eerolalta, joka nappasi viime syksynä yösuunnistuksen Suomen mestaruuden tuolla Taipalsaarella. Pienin askelin on tuolta juniorisarjojen menestyjästä noussut aikuisten puolelle ja edustaa tätä vahvaa punakoneen henkeä. Tampereen Pyrinnön kasvatti on ja nyt sitten tuo viimeinen rasti vielä tuosta sujuvasti ja kyllä siellä Mikko kannustukset taustalla kuuluvat. 16 minuuttia täyttyy juuri nyt ja tuolta taustalta katsotaan tuo Kirmulan tilanne. Toisiksi viimeisellä rastilla hän on 40 sekuntia Mikko Eerolaa jäljessä ja Lauri Silt edelleen siellä tuntumassa. Eli ei virolainen Lauri Silt anna periksi, vaikka itse ainakin ajattelin etukäteen, että hän on tässä kyllä tässä ryhmässä se heikoin lenkki, mutta mitä vielä aivan siedettävällä erolla siellä Kirmulaa vastaan juoksi. Hyvin on Lauri vetänyt, että KV:lla on hyvä tulos tulossa jälleen kerran Jukolan viestissä ja tuttua on myös se, että Tampereen Pyrintö kamppailee loppuun asti sijoituksista 3 parhaan joukossa. Heillä näitä kolmossijoja on jo plakkarissa ja jälleen kerran se on varmasti joukkueella mielessä, että siihen voitaisiin tänään yltää, kun Mikko Eerola kohta lähettää ankkurin matkaan ja samaan aikaan Miika Kirmula juoksee loppusuoraan ja lähettää kohta kovan tsekin Tomas Krivdan ankkuriosuudelle. Saamme vielä erittäin jännittävän taistelun kyllä näistä sijoista 3, 4 ja 5. Kun viimeistä kertaa Stora Tuna saapuu tänne rantarastille hiihtomajan maisemiin. 3,6 kilometriä ja Emil Svensk leimaa siinä. Ja samanaikaisesti Lauri Silt myöskin tästä meidän silmiemme alta leimaa vaihdossa. Ja saamme tuon tarkan tilanteen aikaerojen suhteen myöskin tässä 6. vaihdossa. Lauri Silt 5. 17.29 kärjen takana ja hän lähettää sitten Daniel Vandasin, joka ainakin paperilla on varmasti kaikkein kevyin nimi kyllä tässä kohtaa. Kuinka kaukana sitten tulee Helsingin suunnistajat ja Veli Kangas. Arttu Syrjäläinen siellä odottaa viestiä. Ja meillä siellä haastattelu valmiin.
Mikko Eerola, mulla on sellainen tunne, että on sellainen déjà vu. Mä oon ennenkin saanut tehdä sun kanssa sellaisen haastattelun, että sä oot tehnyt jäätävän suorituksen ja nostanut joukkueen asemia. Onko tuttua puuhaa itsellekin? No joo, parin vuoden tauon jälkeen ehkä. No ei mutta siis on niinku kyllä junnu vuosista asti harjoiteltu pyrinnön junnuissa tätä, että kyllä se sieltä varmaan tulee se rutiini näihin. Kyllä se sieltä varmasti tulee. No Mikko, mihin kaikkeen itse voit olla tänään tyytyväinen tuossa omassa suunnistuksessa? No ensin on tosi tyytyväinen niin valmistautumiseen, että se onnistui hyvin fyysisesti ja taidollisesti ja nyt suoritukseen niin oli tosi rauhallinen ja uskalsi ottaa aikaa ja tehdä reitinvalintoja silleen, että löytää rastit. Oliko mitään vaikeita paikkoja? Oli niitä. Siis tiukkoja, tiheikkoja oli ja muutama pieni virhe ja kyllä se oli tiukkoja. No, mutta sitten näin muun muassa Miikan ja niin päin pois, niin mitä ajattelit sitten tässä lopussa vielä? No joo, Miikalla oli vähän eri hajonta siinä. En ihan nähnyt selkää sen yhden juomarastin ja tienvälin jälkeen. Ja mentiin siinä veljen kanssa sitten ja sitten en niin nähnyt Miikaa siinä hajonnoilla vihreässä ja veli lähti ehkä vähän liian aikaisin siihen rinteeseen. Itse pidi kylmänä päin siinä. Mutta siis oli apua ukoista ja ihan siis oli hyvä suomalaisletka niin siinä ja muutamalla pitkävälin niin näkyi HSE:ssä, niin pystyi vähän painaa vielä irti. Hyvä, kiitos Mikko. Kiitos. Ja syystäkin Mikko Eerola voi olla tyytyväinen tämän päivän suoritukseen. Tampereen Pyrintö taistelee jälleen paikasta 3 parhaan joukkoon. Ero kärkeen vaihdossa siis 16 minuuttia 20 sekuntia. Ja ikaisten nousevan voiman Teemu Oksanen 8. eli myöskin Nouskilla mahdollisuus tuonne 10 sakkiin ja kirkastamaan tuota viime vuoden 11 sijaa. Ikalisilla ankkurina Eetu Savolainen, jolla myöskin ollut hieman haasteita tuossa keväällä, mutta uskotko Antti Harju, että Savolainen on tänään vahvoilla tällä ankkuriosuudella? Pituutta on tuo lähes 16 kilometriä. Kyllä uskon. Eetu on varmaan hyvin valmistautunut tähän viestiin ja hän on hyvässä kunnossa. Uskon, että maastotyyppi myös sopii hänelle hyvin. Kirmulla itselläsikin aika paljon varmaan tuollaista sprinttitreeniä tässä ollut ja keskittymistä siihen, joten miltä tämmöinen maastojuoksu tuntuu? No, oli aika rankka reissu, että vähän könymistä oli toi maaston puolella meno, että tosiaan niin muutama reeni vastaessa ehtinyt tekemään maaliskuun jälkeen, kun ollut nilkkavaivaa, mutta hienoa, että pystyi kuitenkin juoksemaan ja auttaa joukkuetta, niin kyllä koen kuitenkin, että oli ihan hyvä ratkaisu juosta. Tuntuuko nilkassa? Ei, nilkka oli ihan ok, mutta muuten maastonjuoksu oli aika pirun huonoa. Voitko kuitenkin olla tyytyväinen siihen, missä asemissa päästit ankkurin Krivdan matkaan? No joo, kyllä. Nyt tuossa ehkä eniten harmittaa. Tuli 1,5 kilsaa ennen loppuun vihreässä varmaan reilun minuutin koukku, että siinä oli varmaan, en tiedä olinko Mikko edellä, mutta siinä ehkä meni sellaiset ratkaisut tuohon loppuun, niin olisi ollut kiva päästä tietenkin suht samaan aikaan. Kiitos Mika. Kiitos. Ja sitten lähdetään vähän kuuntelemaan, että keitä suunnistajat valitsisivat itse ankkuriosuudelle, jos saisivat sen unelmajoukkueensa valita. Tuon Olli Ojanahon. Ojanahon Olli. No, hänellä on kirikykyä ja on niinku monipuolinen juoksija ja tosi stabiili. Että on nuoresta asti on tottunut olemaan ankkurina ja on tottunut onnistumaan, niin siinä on niinku monta tekijää, mitkä on selkeästi Ollilla taskussa. Se on arvokisan mitallisti, todella kovapäinen kaveri ja hoitanut meillä noita ankkuriosuuksia vaikka kuin pitkään. Gustav Bergman Ravineni. Gustav Bergman olisi mun valinta. Mä ottaisin Gustav Bergmanin. Todella monipuolinen juoksija ja Pohjoismaissa parhaimmillaan ihan maailman parhaana päivänä. Ja
Häneltä löytyy sen verran rutiinia siihen ankkuriosuudelle ja on nähty monena vuonna, että se kyllä lähtee se ankkuriosuus sieltä, on se lähtöisiä mikä tahansa. Mä en ole kauheasti niillä Jukolla treenimaastossa juossut, mutta mä olen vaan kuullut, että ne on aika raskaita ja pitää juosta aika suoraan kuitenkin. Gustav on hyvä juoksemaan maastossa, kovaa ja suoraa. Kirmulan Miika. Ihan siitä syystä, että ihan sama kuka siinä on lopussa vastassa, niin ei siitä tappiota tule mitenkään päin. Tietysti pitää olla ominaisuudet, että pystyt ottamaan sen loppukirin ja sitten tietysti viimeiset prosentit tulee siitä päästä kiinni, että ei tykkää hävitä, niin ne kun yhdistää, niin sitä on vaikea voittaa. Meidän oma seura Akseli Ruohola mun ankkuriosuudelle. Viime vuodet on mennyt tosi hyvin eteenpäin, vauhti kiihtynyt. No se olisi savolaisen Eetu, koska sitten kun Eetu sellaiselle kunnon kulkupäälle lähtee, niin se on kyllä niin eläimellistä menoa, että siinä ei kyllä kovin moni kaveri pysy perässä. Silloin mennään aika luotisuoraan ja kovaa, vaikka harmaan kive. Näin siinä saivat suunnistajat antaa oman toiveensa ankkuriosuudelle. Olli Ojanhan emme siellä näe, mutta Gustav Bergmanin näemme, samoin Eetu Savolaisen. Tässä sitten hieman me sitten riideveltiin seuraavaksi tähän rantarastille 3,6 kilometriin. Ja aikaero lähtiessä oli 8.25. Sieltä saapuu keskimatkan Euroopan mestari Virosta taitosuunnistaja hänkin, ja nyt sitten ankkuriosuudella siinä tilanteessa, että ei oikeastaan muuta voi kuin tehdä sitä omaa suoritusta, ja se sitten riittää mihin se riittää tänään. Se on todennäköisesti kakkossija. Taaksepäin on 8 minuuttia, eteenpäin on nyt tuo 9.20, eli hyvin on Svensk aloittanut, on pystynyt lähes minuutilla lisäämään vielä johtoaan tässä, ja kyllähän tuo GPS-viivakin sen näytti meille, että täydellistä suorittamista ensimmäistä rasteista lähtien. Albin Riedefeld myös varmasti aika hyvin kyllä tietää tuon tilanteen, että hän on siellä turvallinen etumatka taakse. Emil Svensk edessä menee tavoittamattomissa. Tavoitteena on tehdä tämmöinen varma pitkän matkan suoritus. Tietää, että siellä nyt ei varmaan hirveästi kilpakumppaneita tule näkemään. Albin on taitava suunnistaja, en usko, että hän nyt tässä mihinkään hirveän suuriin virheisiin sortuu. Emil Svensk on ollut hyvässä kunnossa viime aikoina ja uskon, että hän saattaa vähän pistää pökköäkin pesään ihan vain sen takia, kun tämä on niin hieno maasto ja täällä on hienoa vetää kovaa. Ravinenista tuossa puhuttiin, ja Ravinenilla oikeastaan jälleen kerran kävi se, mikä on käynyt aikaisemminkin. Eli he eivät ole yön jälkeen olleet mukana. Ja silloin tuosta Bergmanista ei tuolla lopussa paljon ole apuja. Axel Granqvist on juossut todella hyvän 6. osuuden toisiksi nopein aika. On nostanut sijoituksia reilusti ja aikaero ei ole tuosta suurentunut, mutta kun se on lähtiessä 23 minuuttia, niin se ei vain yksinkertaisesti ole se resepti, jolla näitä suurviestejä voitetaan ainakaan Jukolassa. Tämä on toistunut monta kertaa. Se on vähän liiankin tuttu tilanne Gustav Bergmanille, että hän lähtee todella kaukaa takaa ja nostaa sitten mihin pystyy nostamaan. Mutta tänään Ravinen on oikeastaan jo ensimmäisestä osuudesta lähtien vähän jäänyt sinne takajoukkoihin, eikä ole sieltä sitten koskaan noussut. Tässä GPS-kuvassa nyt nähdään, että Kalevan Rasti on saavuttanut Tampereen Pyrinnön. Heillä on sama B-hajonta tässä alussa, eli tulevat todennäköisesti yhtä aikaa sitten aikanaan tonne Rantarastille, mikä on meidän ensimmäinen väliaika. Sen sijaan KV on jäänyt aika paljonkin tässä alussa. Ja HSkin siellä melko paljon takana. Eli tässä vaiheessa näyttää siltä, kun ihan tässä ankkuriosuuden alkumetrejä mennään, että Pyrintö ja Kalevan Rasti on tiukimmin kiinni siitä kolmossijasta. Ja miten sitten intoutuu Arttu Syrjäläinen tuolla Helsingin suunnisteen ankkurina. Hän voitti keväällä Ilmajoella Finspringin pitkän matkan reilu 1,5 tunnin kisan melko hyytävässä kevätkelissä.
Daniel Vandas, joka on tsekkisuunnistaja, 26-vuotias. Ehkä kuitenkin, kuten todettua, niin monessa mielessä kevyin näistä ankkureista, jotka tässä taistelussa ovat. Toki Arttu Syrjäläinenkin nykyään keskittyy enemmän tuohon valmennustyöhön, mutta huolehtii kunnosta siinä sivussa ja on tärkeä viestimies kyllä Helsingin suunnistajille. Ilman muuta, ja antaisi kuitenkin vielä mahdollisuuden siellä taustalla väijyneisiin NT Nuija ja Ikaisesti Nouseva Voima, koska he lähti sitä samaa hajontaa suorittamaan ja molemmat on ihan vauhdikkaita kavereita. Vauhdikkaalta näyttää myös Fabian Abersoldin meno tässä kameran kuvissa. Ja saamme me vielä taistelun kyllä tuosta parhaasta kakkosjoukkueestakin, eli Tampereen Pyrintö nyt 9. Kalevan Rasti siellä 15, aikaeroa on 4 minuuttia. Pyrinnöllä lähtee Jakub Chalupski, nuorten maailmanmestari, ja KR:n kakkosella Santeri Kirjavainen. Ei hänkään vielä iällä ole pilattu. Ei ole kyllä iällä pilattu. Taitaa molemmat pojat olla ensimmäistä vuotta yleisessä eli miesten sarjassa. Sitten päästään seuraavalle väliaikarastille 6,4 kilometriin, eli tuolle Häjyrastille. Siellä käy Emil Svensk nyt kärkipaikalla. Ja positiivista on se, että tuo Pyrinnön ja Kalevan Rastin taistelu tähän sentään saadaan, koska nyt tuo voiton ja kakkossijan osalta draaman kaari on aika lyhyt tällä hetkellä. Se on lyhyt ja vaarana on, että saattaa jotakuta ruveta jopa unettamaan tämä viestin seuraaminen tässä vaiheessa, mutta mehän emme anna siihen mahdollisuutta, eikä etenkään Kalevan Rasti ja Tampereen Pyrintö, jotka kamppailee aika tiukasti tällä hetkellä kolmossijasta. Käynnissä on siis 75. Jukolan viesti täällä Kauhavalla lentokentän maisemissa. Majan kalliot ovat tänään haastaneet Jukolan Jusseja ja myöskin niitä lukuisia naissuunnistajia, jotka ovat tuolla Jukolan reiteillä. Ratamestari Roope Näsi on laatinut radat, jotka kyllä ovat erotelleet jyvät akanoista, ja tuossa kolmannella osuudella tänään tapahtui paljon. Jesper Svensk veisi Tuura Tuunan huimalla suorituksella tavoittamattomaan johtoon, ja sen jälkeen tuo ero, se on pikkuhiljaa vain kasvanut. Ja tällä hetkellä tuolla ankkuriosuuden ensimmäisellä väliaikarastilla tuo ero on ukollinen 9 minuuttia 17 sekuntia, ja sinne seuraavaksi saadaan sitten juuri suomalaiskaksikko Kalevan Rasti, Tampereen Pyrintö. Toki ei suomalaisankkuria, koska Pyrinnöllä sveitsiläinen Ebersold ja Kalevan Rasta tsekkinäinen Krivda. Taitaa olla niin, että edellinen suomalaisankkuri voittajajoukkueessa on ollut Vehkalahden Veikkojen Tero Föhr vuonna 2006 Salo-Jukolassa, kun Vehkalahti otti voiton. Föhr oli tänäänkin Vehkalahden joukkueessa mukana, vaikka Terollakin noita ikävuosia jo sen verran on, että ei enää aivan huippukunnossa ole. Toimii Hankasalmella suunnistuslukion valmentajana. Silloin Salossa peli meinasi mennä vähän jännäksi Vehkalahden Veikkojen voiton osalta siinä toisiksi viimeisellä rastilla. Yleisö seurasi, kun Tero Föhr vähän haki sitä, mutta ennätti kuitenkin parahiksi ennen takaa-ajajia löytämään sen, ja voiton juhlat saattoivat alkaa, kun tässä Kalevan Rasti Thomas Krivda ja heti perässä Pyrinnön Fabian Abersold. Ja tuo tunnistettava juoksutyyli Ebersoldilla on. Se on tuollaista melko, miten sitä kuvailisi, siinä on tuollaista vääntöä ja voimaa. Krivda tulee melko eleettömästi ja Ebersoldilla on tuota liikettä, mutta siinä on myöskin tehoa. Kovahan hän on myöskin roikkumaan, ei varmasti anna periksi, ja tässä on hyvä kamppailu käynnissä nyt kolmannesta sijasta Kalevan Rasti ja Tampereen Pyrinnön kesken. Aikaero on toki julma, se on 16,5 minuuttia, ja jos tästä hieman kaivelee tuota
viime vuotista listaa, niin silloin Helsingin suunnistajat sijoittuessaan kolmanneksi hävisi 9 minuuttia kärkeä. Pyrinnön ero neljännellä siellä oli 15 minuuttia, KV jäi 17, eli kyllä tässä tietysti samoilla hehtaareilla ollaan. Porvoossa maastoprofiili oli toki täysin erilainen, mutta täällä Majan kalliolla matka ja maastopohjan vaativuus sekä tuo rytmitys ja tiheät alueet, jotka ovat vaihdelleet avokallioalueiden kanssa, niin ovat aiheuttaneet kyllä sen, että aikaerot ovat melko isot. Miten kaukana on sitten KV ja Daniel Vandas? Ei ole pystynyt kyllä tähän Pyrinnön ja Kalevan rastin vauhtiin vastaamaan. Saataisiinko sieltä sitten sopiva mittelö vielä Helsingin suunnistajien ja KV välillä tuosta sijasta 5. Ja kuten Antti Harju totesi, ei NTNUikaan liian kaukana ole, koska heillä on ankkurina Erik Langedal Breivik, Norjan maajoukkuesuunnistaja, joka myöskin oli viikko sitten Tampereella kilpailemassa ja vei nimiinsä tuo pitkän matkan maailmanrankikilpailu silloin. Lähteessä KV:n aikaero tänne ankkuriosuudella oli 17.29, joten siihen on nyt tullut jo, tai tulee vähintään 1,5 minuuttia lisää. Ja nyt pitäisi kyllä sitten Vandaksen jo hiljalleen tuonne sillalle tulla. Ainoastaan näitä aikaisempien osuuksien kilpailijoita toistaiseksi tuossa näkyy ja sieltä tulee numero 5. KV ja Daniel Vandas. Ja kuinka lähellä on Arttu Syrjäläinen ja Helsingin suunnistajat. Lähteissä tuo aikaero KV:n hyväksi oli 38 sekuntia. (19.31) on tuo tarkka aikaero sitten Vandaksen leimatessa tuolla 3,6 kilometrin kohdalla. Odotuksessa voisi olla jo myös ikallisten nouseva voima ja NTNUi Helsingin suunnistajien lisäksi siinä tulee Arttu Syrjäläinen. Arttu on valinnut tänään lyhyet lahkeet tähän sunnuntai-aamun pitkälle lenkille. Ja onko sitten Eetu Savolainen pystynyt aloittamaan vahvasti ja supistamaan tuota aikaeroa. Kärkeen sitä oli 21.05, kun Eetu Savolainen Teemu Oksasen lähettämänä pääsi tälle ankkuriosuudelle, ja sieltä ainakin nähdään sitten seuraavat 2 ankkuria, ja kyllä siinä on numero 11 ja siinä on myöskin numero 8. Eli ikallisten nouseva voima Eetu Savolainen, ja hän on avannut kaikkein vauhdikkaimmin. Kyllä nyt vain 47 sekuntia Arttu Syrjäläisen takana, ja NTNUi Erik Langedal Breivik myös hyvä alku. Ja näin Emil Svensk ehtii sitten jo tuonne 7,8 kilometriin, eli täysin suvereenia vauhtia mennään. Nimittäin muut kilpailijat eivät ole ehtineet vielä edes tuonne toiselle väliaikarastille 6,4. Sitä lähestyy sitten Albin Riedefeld hetken kuluttua. Hyvä on
rytmi Albinikin askeleessa siinä nähtiin, että kyllä siinä oli ihan totinen yritys päällä. Ja nyt ollaan sitten juuri tuolla 6,4 kilometrin väliaikarastilla. Ensimmäisellä väliaikarastilla Ukollinen oli jäljessä 9 minuuttia 18 sekuntia. Ja nyt sitten tuo aikaero kirjoitetaan minuuteissa jo 9, mistä nousee uppsalaisjoukkueen ankkuri. Samoja uria todennäköisesti sitä tullaan kuin nämäkin suunnistajat, ja sieltä taustalta sitten näkyy tuo Ukollinen paita ja Albin Riedefeldt. Vajaa 10 sekuntia on tullut sitten lisää tuota eroa. No, parikymmentä sekuntia kyllä. 9.31. Siinä nähdään Stora Tuunan GPS-jälkeä ja kyllähän se aika vakuuttavaa on. Ei siihen virheitä Emil Svenskin menoon ole mahtunut ja jatkaa sitä samaa työtä, mitä edeltävät viestinviejät on jo tänään tehneet. Eli Stora Tuuna on tehnyt puhtaimman joukkuesuorituksen ja kulkee siellä reippaasti muiden edellä. On kulkenut kyllä jo pitkän aikaa. Ja nyt ankkurit tekevät tuonne pohjoiseen sitten tuollaisen oman lenkin. Pari rastia vähän tuommoisen vihreämmällä alueella ja sitten tuo rasti 18 tuolla pohjoisimman kallion sivussa pieni jyrkänne. Ja sitten tuollainen keskipitkä väli tuonne rastille 20 ja väliaika sitten rastilta 21, joka on tuo rasti Taimi. Rasti 15, siitä jo saimmekin Stora Tuunalle väliajan. Ja sitä rastia sitten alkaa tavoittelemaan Ukollinen tuo pienen lenkin jälkeen. Tuossa on ihan vaativia pisteitä myöskin nämä 12, 13, 14. Ratamestari on tuolla hieman sotkenut näitä kulkusuuntia eri osuuksilla. Yöllä tuonne 15 tultiin tuolta pohjoisesta ja nyt sitten päivännäöllä mennään eri suuntiin. Näin saadaan pientä hajautusta myös näiden urien osalta. Kyllä, ja yritetään vähän kilpailijoita sillä tapaa ohjata käyttämään niitä valmiita uria, mutta ne ei kuitenkaan vie juuri sen kyseisen osuuden rasteille. Että se on nykyään Jukolassa merkittävä asia, että se maasto urautuu hyvin paljon sen viestin aikana, niin näille loppupääosuuksillekin pitää kuitenkin saada sitten uusia alueita tai ainakin uusia rastipisteitä, mihin ei valmiit urat vie, ja tästä syystä näin toimitaan. Tässä nähdään Kalevan rastin ja Tampereen Pyrinnön välistä kamppailua Jukola Viesti kolmossijasta. Tuolla latupohjilla mennään. Ja melko pitkää tässä saavat kilpailijat juosta tuota Pururadan pohjaa juuri tuolla KV ja Helsingin suunnistajat menossa ja vähän viereisellä valinnalla suoraviivaisemmin toteuttaa sitten Ikallisten Nouseva Voima ja NTN Nui. Täällä ollaan Tampereen Pyrinnön punaisessa teltassa ja kisakatsomo käy kuumana. Taistelette Mikko Eerola 3. sijasta Kalevan rastin kanssa. Miltä tilanne nyt tällä hetkellä näyttää nimittäin aika jännittävältä? No näyttää todella jännittävältä, että siellä on nyt Kalevan rasti yhdessä Pyrinnön kanssa ja katsotaan mitä siinä käy. No miten te tästä nousette 3? No viimeistään tuossa lopussa, että Fabulla on maailmanluokan kiri. Ja kerro Mikko vielä omasta osuudesta. Se oli todella tymäkkä. Joo, oli vahvaa juoksua ja hyvää suunnistusta ja loppuun sai vielä vähän eroa. Mennään vielä tuohon ratkaisuhetkiin. Ne kohta alkaa tai ne on saattanut jopa alkaa jo. Uskotko, että siellä on joku paikka, missä sitten Tampereen Pyrintö iskee? No siinä lopussa on niitä tarkkoja vihreitä pisteitä. Niissä on ainakin keski-eurooppalainen. No kummatkin keski-eurooppalaisia, mutta katsotaan kumpi sieltä pääsee ensimmäisenä. Veikkaan, että siinä voi tehdä ratkaisun suunnistamalla ja sitten loppuun sitten
fyysisesti. Ei muuta kuin katse näyttöön ja seurataan, mitä tulee tapahtumaan. Kiitos. Siellä joukkue ja valmennusporras Lauri Kahilan johdolla seurasi tiiviisti tuota tilannetta ja mikä se on seuratessa nyt ratkotaan paremmuus tämän vuoden Jukolassa. Kärkisuunnistajat eivät ole sortuneet tähän mennessä virheisiin. Ainakaan sen perusteella, mitä me olemme nähneet. Ei siellä juuri on nähty kyllä, varsinkaan Stora Tunalta, niin koukkuja. Ja kyllä Uko Lineekin ihan kohtuullisen hyvin on suorittanut läpi yön tätä viestiä, että siellä vain yksi joukkue on ollut kovempi. Mutta kyllä Lineekin ihan tyytyväinen kyllä varmasti tuohon kakkossijaan on, mikäli he sen lopulta sitten saavuttaa. Tässä ollaan Arttu Syrjäläisen kyydissä, eli Helsingin suunnistajien ankkuri. Vetää siinä lyhkäisissä housuissa. En oikein tiedä, mikä tilanne tuossa vaiheessa oli. Oliko mahdollisesti nouseva voima Eetu Savolainen saavuttanut jo hänen? Tähän kuvaan me odotamme sitten seuraavia suunnistajia, kun siellä taisi vilahtaa Kalevan rasti Iida Haapala. Kyllä, sieltä se tuli ja sinne se meni. Miten Antti Harju, jos ajattelet sellaista teoreettista tilannetta, että naiset juoksisivat miesten joukkueessa, onko joku Tuuven kaltainen suunnistaja sillä tasolla, että hänellä voitaisiin korvata jokin miessuunnistaja? No ei varmaan ainakaan tässä nykyisessä Stora Tunan miesjoukkueessa, että kyllähän nämä on kaikki niin kovan kaliberin suunnistajia, että siinä Tuuvekin, vaikka erittäin kova suunnistaja onkin, niin kuitenkin joutuisi jonkun verran antamaan periksi. Mutta varmaankin esimerkiksi heidän kakkosjoukkueessa hänellä voisi ehkä ollakin käyttöä. Nyt tuonne Härjyrastille sitten jälleen 6,4 kilometriin. Ensimmäisellä väliaikarastilla Kribran ja Ebersoldin ero johtavaan Svenskiin oli 16,5 minuuttia. Joten hyvin pian voisi olla mahdollista saada miehet kuviin. Tyhjää metsää, mutta oletettavasti sieltä kyllä ihan pian nämä kaksi joukkuetta tulee. Ja nyt näkyy punavalkoista väriä kuvaa vasemmassa laidassa ja toisesta laidasta sitten punamustat värit. Thomas Krivdan johdolla tullaan tällekin rastille ja aina kun kuvissa ollaan oltu, niin Krivda on ollut kuskin paikalla. 16.54, 16.56, 20 sekuntia on tullut lisää eroa, mutta tässä taistellaan nyt kolmannesta sijasta. Jos mietitään tässä vaiheessa yllätysjoukkueita, niin tuleeko äkkiseltään mieleen jotain sellaista, jonka nostaisit nyt, kun ankkuriosuutta ollaan menty kärjen osalta jo reilut puolimatkaa? Pitkään siellä UL Norska muun muassa heilui mukana ihan tässä samoissa taisteluissa, missä nyt Kalevan rasti ja Tampereen Pyrintö kolmossijasta kamppailee, mutta heillä taisi tulla vähän heikompi osuus tuossa ja tippuivat sitten sieltä. Olisin sanonut ilman muuta UL Norska. UK Koore on myös vielä tuossa kymppisakin taistelussa mukana, että ehkä UK Koore myöskin sellainen joukkue, mitä ihan tähän terävimpään kärkeen ei odotettu. Ja tietenkin KV. KV ei sinänsä ole yllätys, mutta silti se on aina yllätys, että KV vetää niinkin hyvin, niin kuin se on taas tänä yönä vetänyt. Niin, ja kysymys on tosiaan joukkueesta, jossa ei yhtään suomalaista, ei yhtään tamperelaista suunnistajaa ole. Toki Timo Silt vaikuttaa Tampereen seudulla, toimii myöskin KV:n juniorivalmennuksessa, mutta muutoin joukkue sitten kootaan aina leireille ja kisoihin yhteen.
kukin suorittaa oman ruutuunsa ja se on tuonut tässä nykyajan kilpailuissa 2 voittoa Lappeen Jukolasta sekä Lahti Hollolasta. KV:ltahan on sitten se voitto sieltä 60-luvulta, jolloin tamperelaisseurat vuorotellen vähän voittivat. Silloin mukana Pyrinnön 3 voiton lisäksi oli myöskin Tampere Poliisiurheilijat, seura, jota ei enää näissä kärkitaistoissa nähdä. Kyllä. KV oli tosiaan voimissaan tuossa muutama vuosi sitten vielä. Silloin Daniel Hubman oli heillä ankkurina ja sillä tietysti iso vaikutus, kuin myös sillä, että Oleks Kratov oli silloin vielä ihan ehdottomassa huippukunnossa ja ratkaisi nämä molemmat Jukolan viestit oikeastaan väliosuudella KV:n eduksi sekä 2016 että sitten 2018. KV on hallitseva Suomen mestari myöskin viestissä ja kyllähän paljon tämän KV:n viestimenestyksen taustalla on ollut viime vuonna edesmennyt Raimo Arvola. Nyt sitten tuolla manageriosastolla Jukka Alajoutsi jatkaa tuota tehtävää. Ja ei voi kyllä kuin ihailla sitä, että miten KV kerrasta toiseen vain vääntäytyy noille hyville sijoille. Tiumilassahan keväällä KV sijoittui 14. Silloinkin Daniel Vandas oli ankkurina. Toki ero kärkeen oli valtava puoli tuntia, mutta edellä olivat suomalaisista Helsingin suunnistajat Kaleva Rasti, Pyrintö, MS Parma, Ikaisten Nouseva Voima ja näistä nyt 2 vain tällä hetkellä edellä, kun Vandas leimaa 5. ja sieltä tulee sitten Arttu Syrjäinen 6. Eli tässä on hyvä mittelö nyt sitten KV:n ja Helsingin suunnistajien kesken. Minkälainen jalka Artulla sitten on se nähdä. Ja siihen on noussut nyt Ikaalisten Nouseva Voima ja Eetu Savolainen. Ja Eetulla on kyllä aika hyvä lyönti tässä kohtaa päällä. On pystynyt jopa jättämään sitten NTNY:n ankkuria Erik Langedal Breivikkiä tuollaisen 13 sekuntia tälle toiselle väliaikarastille. Kyllä, ja Eetu Savolainen on nopein ankkuri tässä kohtaa. Parisenkymmentä sekuntia nopeampi kuin Thomas Krivda ja Emil Svensk on jäänyt muutaman sekunnin lisää. Toki Svenskillä tuolla johtoasemassa aika turvallinen tilanne eikä tarvitse kovin aggressiivisesti vetää, jos ei välttämättä halua. Albi Riedefeld on nyt tuolla ankkureiden lisälenkillä. Rasti numero 17 siellä vuorossa. Tuo GPS-yhteys valitettavasti tuossa ei kanna, että saisimme hänen sijaintia tarkoin selville. Sen sijaan Tampereen Pyrintö ja Kalevan Rasti jatkavat edelleen yhdessä ja samaa hajontaa tässä herrat näyttäisivät kiertävän tälläkin kohdalla. Joo, se on näyttänyt siltä, että Krivda siinä vetää ja Apersolt siinä ei vedä. Jos hajonta pojille tulisi, niin se saattaisi hieman erotella, mutta katsotaan, miten tämä osuus tästä kehittyy. Tämä rasti on 10,3 kilometrin kohdalla ja sinne odotamme kilpailun kärkisuunnistajaa Emil Svenskiä. Muuten tuo aamuinen metsämaisema näyttää varsin rauhalliselta. Yksittäisiä suunnistajia tuota rastia lähestyy. Ja mistä sitten ilmestyy aikanaan keltamusta hahmo ja Emil Svensk. Tulee ehkä tuolta kuvan enemmän tuolta vasemmasta laidasta. Ankkureilla oli tuo rastiväli, jossa mentiin tiheikköön ja napattiin tuo kivi ja sieltä tulee Emil Svensk, joka avasi vahvasti myöskin tuon maailmancupin. Otti voiton Sveitsissä sprinttikilpailussa. Ja hän taitaa oikeastaan kaikki matkat
sprintistä maastoon ja on sitten pitkää tai lyhyttä, niin hyvänä päivänä Svenskon maailmanluokan tekijä. Pystyy kyllä kaikilla matkoilla olemaan ihan siellä kärkitaistelussa ja on nyt hyvässä kunnossa ja tähtää tietysti Skotlannin sprintti MM-kilpailuihin, mutta yhtä lailla, niin kuin on todettu, niin myös Jukolan viesti on näille Stora Tuunan viestiviejille erittäin tärkeää ja tähän keskitytään huolella. Keskittyminen on kannattanut tänään, niin kuin on todettu ja niin kuin on nähty. Kuinka paljon huippusuunnistajat miettivät tällaisessa tilanteessa sitä, että noin kuukauden päästä kilpaillaan sprinttimatkojen MM-kisat. Ja samalla nähdään sitten, kun Tampereen Pyrintö ja Kalevan Rasti tekevät tuolla virhettä tuon H-hajonnan yläpuolella. Se saattaa antaa pieniä mahdollisuuksia näille takaajille, niin kuin on nähty, niin varsinkin Eetu Savolaisella Ikallisten nousevan voima-ankkurilla on ollut todella väkevä veto päällä. Nyt hän on jo, sanotaanko, alle 2 minuutin päässä Kalevan Rastista ja Pyrinnöstä tuossa seuraavalla rastilla ja matkaa on kuitenkin vielä ihan reilusti jäljellä. Niin, palataan tuohon teemaan. Onko sillä merkitystä? Naisten puolella Simona Ebersold jätti tulematta ja on korkeapaikan leirillä. Hänen elämänkumppaninsa Kasper Fosser ei myöskään tullut Göteborgin Jukola-joukkueeseen maailmancup-viikonloppuna. Hän totesi, että ei ole aivan siinä vireessä kuin pitäisi. Olivatko nämä mielestäsi sellaisia ratkaisuja, jotka olivat tehty juurikin maailmanmestaruuskilpailuja silmällä pitäen? Mitä todennäköisimmin olivat, joo. Ja se vähän vaihtelee tietysti urheilijoiden kohdalla, että kenelle nimenomaan tämä Jukolan viesti on niin tärkeä, että se on ohjelmassa joka tapauksessa. En nyt välttämättä näe, että se nyt niin kauheasti syö sitä kuukauden päässä olevaa sprinttistarttia, mutta totta kai jos on esimerkiksi korkean paikan leiri meneillään ja sieltä pitäisi sitten tänne lennähtää ja lennähtää takaisin, niin se ei välttämättä enää ole sitten järkevää. Tai jos on jotain muuta ongelmia, niin kuin olen ymmärtänyt, että Kasper Fosser ei ihan tyytyväinen ole ollut omaan suorituskykyynsä ja sitä on nyt vähän tässä testailtu sitten Norjassa ja muuta, niin on nähty järkeväksi, että tänne ei tulla, vaan yritetään nyt sitten hankkiutua kohti MM-kilpailuja mahdollisimman hyvään kuntoon. Mun mielestä nyt Pyrintö ja Kalevan Rasti ehkä, en tiedä häiriintyykö vähän toisistaan, mutta nyt ei ole menossa kauhean hyvä sektori heillä taidollisesti ja nytkin suunta on vinossa melko pahastikin tuonne H-rastille ovat menossa ja Ikallisten nouseva voima, niin kuin äsken totesin, niin on kyllä tullut tosi hyvin. NT siinä vanavedessä. Nyt Pyrintö ja KR ajaa aika pahasti oikealta ohi. Ja taas Nouski tulee heitä saavuttamaan ja tämä voi mennä vielä jännäksi tämä kolmossian taistelu ja siihen voi liittyä muitakin joukkueita kuin nämä kaverit, joilla nyt homma ei ihan täysin hallussa ole. Se jos mikä pitää meidät sitten valveilla loppuun saakka tämän kilpailun osalta. Tässä juuri tuo kaksikko, Thomas Grido, Fabian Ebersold ja vahvaa uraa pitkin herrat etenevät, mutta onko tuo suunta oikea, niin se ratkeaa kyllä sitten kohta. Pitkään ainakin tuntuu, että kartta sopii, koska vauhtia pidetään vai alkaako kohta sitten hidastus askeleissa näkyä. 19 minuuttia on kulunut tuosta kärjen käynnistä. Se voisi olla ehkä niin, että jos Grivda on nyt tässä pari koukkua vetänyt, niin olisikohan se aika Apersoldin siirtyä sinne vetohommiin ja katsoa, että miten hänellä se sujuu, jos ei se Grivdalla oikein suju. Mutta epäilen, että Fabianin taktiikka kyllä tässä on enemmän seurata kuin vetää. Kyllähän tuota eroa nyt on tullut sitten reilusti lisää, jos katsotaan tuota edellistä väliaikaa. Sieltä tuo kaksikko tulee. Lähes 20 minuuttia on nyt ero kärkeen, kun se edellisen kerran oli 17. Ja kuinka lähellä tulevat nyt taka-ajajat? KV ja Helsingin suunnistajat olivat siinä eri hajonnalla. Se on ihan realismia, että tähän liittyy vielä joitakin muitakin joukkueita mahdollisesti, jos noin epävarma suunnistaminen näillä joukkueilla jatkuu. Toistaiseksi aivan näköyhteyden päässä
taka-ajat eivät ole, koska nyt puolisen minuuttia täyttyy reilut tuosta Kalevan rastin ja Tampereen Pyrinnön käynnistä. Ja Emil Svensk siirtyy jälleen jo seuraavalle väliaikan rastille, eli ollaan siellä Kotkan rastilla. Kotkapesän laavu, josta tosiaan viime vuonna karkasi kipinä ja aiheutti tuon metsäpaloalueen, joka tuossa laavun läheisyydessä on. Samalla sitten Eetu Savolainen leimaa viidentenä tuolla väliaikarastilla 7,8 kilometrin kohdalla. Ero on 20-51. Ja oikeastaan aivan oikeutetusti on saavuttanut huomattavasti Kalevan rastia ja Pyrintöä. Eetu on vetänyt hyvin tässä ja Breivik roikkuu siinä juuri ja juuri näkötuntumassa. Ja samalla sitten Vandas ja Arttu Syrjäläinen, eli KV ja Helsingin suunnistajat myöskin tuohon rastille. 21 minuuttia on ero kärkeen ja Eetu Savolainen tähän mennessä tämän ankkuriosuuden nopein suunnistaja, kun ollaan tuolla 7,8 kilometrin kohdalla. Nyt ei ole missään nimessä enää tekemätön paikka tuo Krivda ja Aipersoldin saavuttaminen. Eetu Savolaiselle eikä hänen vanavedessään kulkevalle porukalle se on enää minuutti se ero. Ja nyt on hyvä muistaa myöskin se, että tästä siirrytään melko pian näiden suunnistajien toimesta alueelle, jossa ei sitten ole uran uraa, eli se on tuota neitseellistä aluetta tässä kilpailussa, jota on säilytetty ankkureille ja siellä ovat kulkeneet edellä ainoastaan Stora Tuna sekä UK Linné. Kyllähän Stora Tuna tällä dominanssilla tekee näistä kilpailuista toki hieman tylsiä, mutta ei heitä voi siitä syyttää, koska tuo homma on yksinkertaisesti niin hyvin hallussa. Sekä fyysisesti, mutta erityisesti taidollisesti. Jos näin vähillä virheillä, mitä heitä on nähty tänään, niin pystyy suoriutumaan, niin silloin se jälki on tämänlaista. Ja kyllähän se avain tietysti Jesper Svenskin kolmas osuus oli, jolloin hän karkasi kaikilta muilta aika suvereenisti. Nyt kuuluu jälleen vahvaa hengitysääntä tuolta taustalta ja UK Kore käy siinä rastilla, mutta oliko tämä Koren joukkue sitten joku muu, näinhän sen täytyy toki olla, koska Koorella ankkurina Jonas Gustafsson. Joo, ei ollut tuo, mutta tässä on Max Peter Beimer, FK Göteborg. Göteborgillakin lähti vähän alakanttiin sujumaan siellä yöllä joukkuesuoritus ja ei ole oikein ojennut. 9. sija ei varmaan tyydytä heitä, vaikka Kasper Fosser joukkueesta puuttuukin, niin silti materiaali pitäisi kyllä riittää paremmille sijoille. Kyllä näin on. Göteborgilla tuo suurviestin voitto on saanut sitten odotuttaa melko pitkään ja niin tulee käymään tänäänkin. Göteborg on yksi näistä suurista, mutta sen voittolista miesten puolella on kyllä harvinaisen köyhä viime vuosilta. Toisin kuin sitten naisten puolella on tuota menestystä tullut. Göteborgilla Jukola viestin voitto tuolta vuodelta 2017 ja tässä sitten vielä tuo Kalevan rasti ja Pyrinnön seikkailu. Joo, siinä pojat tippuu kartalta hyvissä ajoin ennen tuota rastia numero 13. Vetää sen pitkäksi, saa varmaan kiinni jostakin tyyliin kivestä ja sitten rastille, mutta heti seuraava rastiväli myöskin suuntavirhe siinä. Ja kas kummaa Eetu Savolainen ei Kallisten nouseva voima onkin heistä enää minuutin päässä ja tuntumassa siinä HS, NTNU ja KV. Taustalla myöskin Turun metsänkävijöillä tuolla pienet ylimääräiset kiemurat. Tumella ankkurina tänään Uudis Upitis. Varmasti Samu Heiska olisi ollut tässä kohtaa mies paikallaan, mutta valitettavasti tuo jalkavamma nyt sitten esti Heiskan osallistuminen tähän. Hänelle ehkä
voisi sanoa lähestulkoon koti Jukolaan, koska Pohjankylän Rasti taitaa olla Heiskankin kasvattajaseura. Kyllä, ja oli kyllä hyvin valmistautunut tähän viestiin, jota ei valitettavasti sitten päässyt koskaan juoksemaan. Ja siinä paras kakkosjoukkue tässä vaiheessa Tampereen Pyrintö 11. Todella hienoa joukkuesuoritusta siinä tekee tai päättää Jakub Shalowski. Nuori tsekkisuunnistaja. Kyllä, ja talven harjoitellut tuolla Tampereen seudulla, ja siinä hänen edellään nyt sitten Koore, tuo ykkösjoukkue. Siinä vai tuo aikaisempi Koore tuli niin kovalla ryminällä, että ensin näytti, että onko siinä seuran tuo parhaiten sijoittunut joukkue, mutta ei ollut, vaan nyt siellä 10, 25, 25 on ero kärkeen. Tällä 7,8 kilometrin rastilla, kun siellä myöskin jo pienemmässä kuvassa nähtiin Uko Lineen Albi Riidefeltin käyvän tuolla seuraavalla väliaikarastilla, eli 10,3 hän on tuon ankkureiden putkilenki tuolta nyt käynyt heittämässä, ja siinä sitten Gustav Bergman tyylin ja hengityksen kautta kyllä tunnistaa tuollaista aggressiivista menoa. Mutta ei ole Gustav Bergman ollut tähän mennessä osuuden nopein. Hän on itse asiassa parisen minuuttia ylikin Eetu Savolaista hitaampana tässä kohtaa väliajoissa. Eli ei ole avannut tyylilleen uskollisesti tosi kovaa. Ja siinä nähdään, että Eetu Savolainen vääjäämättä pikkuhiljaa saavuttaa Kalevan Rastia. Oletan, että Tampereen Pyrintökin tuossa Kalevan Rastin mukana on. Mutta kyllä mä ennustan, että me tullaan näkemään semmoinen tilanne, missä Nouski liittyy näiden joukkoiden seuraan. Ja mikä se jännempää sitten kamppailu kolmossijasta. Suomalaisjoukkueiden kesken tuota kamppailua siis käydään. Siellä toki täytyy muistaa, että Anteenui Vaani siellä Vanavenessä, Langdal Breivik, on ihan kovan luokan tekijä, joten tässä ei nyt ruveta kuuluttelemaan kirkossa kenellekään mitään muita sijoja, kenellekään muille kuin ehkä Stura Tuunalle ja Linnelle. Kyllä, nuo aikaerät ovat sellaisia, että se vaatii sitten jo jotain sellaista tragediaa, jota me emme missään nimessä toivo emmekä halua myöskään nähdä tämän kilpailun osalta, loukkaantumista tai rastien välijäämistä tai vastaavaa. Tässä Albi Riedefeld poistuu tuolta monttualueelta ja on lähestymässä sitten hiljalleen tuota kalliota, josta noustaan tuonne Kotkarastille. Tuossa ensin välissä tuollainen suo. Ja sen jälkeen tuonne laavun maisemiin katoaa tämä suunnistaja, joka iältään siis 33-vuotias Euroopan mestari parin vuoden takaa keskimatkalta. Siinä on ihan hyvä veto päällä Albinilla ja kameramies kuulostaa siltä, että hänelläkin on ollut hyvä veto, mutta nyt se kyllä oli pakko katkaista. Pikkuhiljaa varmaan alkaa painamaan myöskin, kun läpi yön tuolla on juostu ja kyllä koko ajan nyt tuo ero pienenee Nouskin ja Kalevan Rastin ja Pyrinnön kesken. Uskon, että tuossa kun aukolla mennään, niin on mahdollista, että Eetu Savolainen näkee siinä Kalevan Rastin selän. Todennäköisesti siinä myös Tampereen Pyrintö on mukana, vaikka GPS-yhteyttä hänellä ei tällä hetkellä ole. Eikä me nähty tuossa myöskään muita joukkueita kuvissa, mutta pelin henki me nähtiin ja se oli se, että Eetu Savolainen saavuttaa. Ja kyllähän se tuo myöskin hänelle itseluottamusta, kun edellä menevien selkiä tulee yksi kerrallaan vastaan ja hän havaitsee, että on taistelussa mukana jopa palkintopallisijasta ja sehän olisi kyllä ikallisten nousevalle voimalle melko kova suoritus. Turun metsänkävijät siinä on käynyt ja nyt Kalevan Rasti 2, Pan Christianstad ja Ua Norska viimeisimpänä joukkueena sijat 14, 15 ja 16. Hieman vajaat puoli tuntia on tuo ero kärkeen ja tämä Jukolan viesti, kuten Venlojen viestikin, tulee menemään hieman tuon suunnittelun aikataulun yli, eli arvioitu aika maaliin tulolle olisi ollut jo tuollainen 6-7 minuuttia sitten, mutta me otamme rauhassa
kärjen tässä aamulla maaliin ja seuraamme tuota taistelua palkintosijoista. Nyt Ikaalisten nouseva voima siinä on jo melkein tuntumassa Kalevan rastiin nähden. Ja jännä nähdä nyt sitten, miten tilanteet tästä eteenpäin alkaa kehittymään. Varmaankin menevät ihan samaa reittiä kyllä tätä rastiväliä ja mahdollisesti tuonne seuraavalle väliaikarastille asti ja sitten katsotaan, että onko meillä vielä jotakin hajontaa jäljellä tällä osuudella. Niin, mitä Roope Näsi on tänne loppuun sitten varannut ankkureille, se selviää aikanaan. Stora Tunahan siellä menee jo kaukana muiden edellä vääjäämättä kohti tämän 75. Jukolan Viestin voittoa. Tältä rastilta me saamme hetken kuluttua sitten tietoa Uko-Lineestä. Tämä on tuo Kotka-rasti vielä. Laavu sieltä hieman pilkistää kallion takaa ja nyt tullaan sitten vähän... Ja Lineen siinä itse asiassa taisi käydä. Kyllä, aivan oikein. Ihan hetki sitten. 10.26 on tuo Riedefeltin ero kärkeen ja se tarkoittaa sitä, että jälleen... Tässä tulee Albin Riedefeld. Aivan oikein. 11.09. Hetken katsoimme nyt toisiamme. Tuo väliaika siis oli tuo edellinen, mikä tuossa grafiikassa näkyi. Tuo 4. väliaikarasti. Siellä tuo ero oli 10.25 ja nyt se on 11.09. Näin tämä tulkitaan. Ja pikkuhiljaa Emil Svensk kasvattaa vielä tuota etuaan ja tässä sitten tilanne ja kyllä Ikaalisten nouseva voima on ajanut nyt tuohon letkaa kiinni ja Helsingin suunnistajilla olisi ehkä tekemätön paikka niin, siinä. 53 sekuntia on paljon ja nyt kun tiedetään, että kaikkein vauhdikkain suunnistaja tällä osulla Eetu Savolainen on nyt liittynyt tuohon ryhmään, joka kilvoittelee sijasta 3, niin Arttu Sydäisen on kyllä tiukka tilanne tuossa, koska Savolaisen vauhti on ollut sitä luokkaa kovaa tässä vaiheessa, että siihen eivät ole muut pystyneet vastaamaan, etenkään näistä suomalaisjoukkueista. NTNU ja myöskin KV, GPS ovat pimeänä olleet pitkän aikaa, eli me ei tosiasiassa tiedetä. Nyt ehkä tiedetään enemmän, kun nähdään, että ketä tässä on. Nyt muuten Fabian Apersold on siirtynyt siinä letkan veturiksi vähän. Se odottelinkin, että josko näin saattaisi käydä, kun Krivdalla ei ollut oikein suunnistus gripissä. Siellä takana näkyy Eetu Savolainen. Kyllä. Savolainen ehkä hieman vetää happea nyt tuossa hetken aikaa ja tekeekö sitten oman iskunsa, kun siihen paikkaa annetaan. Hyvin on suunnistus kyllä edessä ja tämä Siilin rastin kasvatti Ikaisten nousevaa voimaa edustava Eetu Savolainen, joka on tällainen metsien mies. On myöskin kokenut vähän monenlaista vaivaa ja loukkaantumisharmia nyt tässä tänäkin keväänä. Ja Krivda vaihtoi siinä sujuvasti lennosta veturia, huomasitko? Kyllä. Ja sieltä palaa sitten. Ja asetelma kääntyy hetkessä sitten näin päin, että Savolainen onkin tuossa letkan kärjessä. Oliko siinä tuommoinen taktinen tilananto? Tiedä häntä. Mutta hyvän näköistä on Eetu Savolaisen suunnistus koko ajan ja hän tulee kyllä tässä nostamaan nyt Ikaalisten nousevaa voimaa kohti palkintopallisijoitusta ja se olisi kyllä mahtava suoritus, paras suomalaisjoukkue. Ikaalinen saisi tuon palkinnon, jota se on pitkään himoinut ja epäonni on riivannut vähän joukkuetta, tai ei nyt ehkä epäonni, mutta huonot suoritukset isoissa viesteissä. Viime vuonna sekä Tiiumila että Jukola menivät pilalle jo alkuosuuksilla yöllä. Nyt joukkue on pystynyt roikkumaan hyvässä asetelmassa tänne ankkuriosuudelle saakka, ja nyt kun on laittaa tuollainen mies kuin Eetu Savolainen tänään, niin paikkaa, josta palkintosia on sitten otettavissa, niin nyt se on realismia. Mä uskon, että Eetu kyllä jatkaa tässä ihan kovaa omaa vetoa, mitä hän oli tehnyt tähänkin asti. Ja näille pojille se tarkoittaa sitä, että vauhti tulee kiihtymään. Rastit todennäköisesti tulee vähän sujuvammin vastaan. Mutta että tässä on kuitenkin vielä useampi kilometri matkaa jäljellä. Ja jos tuosta nyt aletaan sitten
virittelemään jo vähän loppuratkaisuja piakkoin, niin siinä voi jollekulle tulla vielä kiire. Tähän 10,3 me odotamme nyt sitten tuota kolmikkoa. He kävivät juuri äsken tätä väliaikarastia edeltävällä rastilla ja tulevat tuota kuvan vasemmasta reunasta varmastikin hetken kuluttua. Kun Jukolan Viestin voittoa silmällä pitäen eletään hetkiä, että Emil Svensk on lähestymässä jo tuota ojarastia noin kilometri ennen maalia. Sieltä tulee nyt savolainen. Ebersold on siinä lähimpänä tuntumassa, missä sitten Krivda. Muutaman askeleen on perässä. Onko tuo Antti Harju jo sellaista kehonkieltä, että Krivda alkaa jäädä tuosta vai tarkkaileeko tilannetta? No en mä välttämättä tarkkailisi tilannetta tuolta noin kaukaa takaa, että siinä on kuitenkin ihan kovan luokan veturi Eetu Savolainen, jolla on ollut hyvä päivä tänään tässä takana, niin Krivdalla saattaa olla vähän vaikeuksia tällä hetkellä ja kohta me nähdään, että oliko tämä vaan meidän kuvitelmaa vai miten tässä käy. Kärkijoukkue Stora Tuna on nyt käynyt jo tuolla 14,6 kilometrin kohdalla. Enää tuo reilu kilometri ja sitten tuo 5. peräkkäinen Jukolan Viestin voitto varmistuu. Sieltä tulee NTNUI, Erik Langedal Breivik ja hänen vanavedessään sitten Arttu Syrjänen Helsingin suunnistajat. HS on tällä hieman siipirikkoisella miehistöllä kyllä tehnyt miehen työn. Tulee hyvälle sijalle maaliin. KV siellä 10 sekunnin päässä takana vielä Vaani ja Daniel Vandas, mutta ei pääse aivan tuohon iholle. Ja sitten ollaan täällä Soramonttu alueella siirtymässä tuota Kotkarastia kohti ja Savolainen ja Ebersold ovat tässä. Kohta varmaan saatetaan nähdä, että mikä se Krivdan tilanne on. Se on se, että Krivda ei pysynyt tässä mukana. Krivda putoaa nyt tässä vaiheessa, eli sveitsiläissuunnistaja Fabian Ebersold tarraa vielä Eetu Savolaisen paitaan kiinni. Ja onhan tämä tietysti mukava nähdä, että suomalaisankkuri pystyy tekemään tällaisia ratkaisuja tässä kohtaa. Ja hän on se, joka vie tätä leikkiä. Kuten todettua, edellinen suomalaisvoittaja-ankkuri on Tero Föhr vuodelta 2006. No, Savolainen ei tule tänään Jukolan Viestiä voittamaan, mutta tällä vauhdilla he ovat kyllä hikaalisten nousevan voiman joukkueen voimin nousemassa palkintopallille kyllä. Voitto on menossa Ruotsiin Stora Tunalle, mutta tässä kuvassa käydään nyt sitten kamppailua tuosta 3. sijasta. Siinä nähdään aika leveäkin ura on syntynyt jo tässä edellisten osuuksien varrella tähän paikkaan, mikä toissapäivänä oli ihan koskematonta, kun me jyräsimme siitä läpi. Kyllä, koskematonta harvennusjätettä ja tuota korkeaa varpua. Ja niin ollaan sitten hiljalleen lähestymässä aivan näitä viimeisiä rasteja. Ja sieltä koitetaan ottaa peesiä, mutta kyllä tästä miehestä ei tänään juuri peesiä ole pystynyt ottamaan kyllä. Stora Tunan esitys. Toistan jo itseäni, mutta se on ollut kyllä niin vakuuttava, että se on jopa häkellyttävä. Eli tuo aikaero muihin on valtava ja se tuli jo tuolla 3. osuudella, tai se lähti sieltä liikkeelle. Ja jos mietitään tuota kokonaisuutta Stora Tunan osalta, niin ensimmäisessä vaihdossa Ulle Kaalereet vaihtoi 18 sekuntia kärjestä ja sen jälkeen tuo rivi on puhdasta ykköstä maaliin saakka. Ja tässä on Emil Svensk toisiksi viimeisellä rastilla ja nyt on edessä enää tuo käytännössä viitoitettu osuus tuohon Kiitotien päähän ja yleisökilpailukeskuksessa ottaa vastaan nämä Jukolan Viestin sankarit 5. kertaa peräkkäin ja
Se on niin helpon näköistä, kun sen osaa, eikä tänään varmasti Emil Svenskin ole tarvinnut kaikkea edes puristaa. Tämä ruotsalaissuunnistaja vilkuttelee sinne. Seura Borlängestä tekee nyt sen, mitä ei ole taidettu koskaan aikaisemmin tehdä, eli keväällä voittaa sekä naisten että miesten Tiumila-viestin, saapuu Jukolaan, voittaa Venlojen viestin, voittaa Jukolan viestin. Tämä on nyt sitten se täydellinen jackpot, kun puhutaan näistä suunnistuksen suurviesteistä. Siihen ei ole mikään seura aikaisemmin historiassa pystynyt, mutta Stora Tuna sen tekee ja kyllä viestisuunnistuksen valtikka, se on tällä hetkellä Keski-Ruotsissa. Ja tukevasti. Erittäin aivan tukevasti. Huikea seura, huikeat joukkueet heillä ja ansaitsee kyllä tämänkin voiton loistavalla joukkuesuorituksella. Stora Tuna joukkue tänään: Ole Kallered, Joakim Svensk, Jesper Svensk, Ville Johansson, Henrik Johannesson, Viktor Svensk, Emil Svensk. Täysin suvereeni, ylivoimainen esitys ja kyllä Ilpo Pajula siellä askeltaa historiallisesti 3. kerta Ilpolla kilpailujohtajana vuonna 1979, 2007 ja nyt 24 ja vielä oli askel kevyt, vaikka töitä on takana roppakaupalla. Siinä on viimeinen leima ja siinä on voittajajoukkue. Täydellinen suoritus, murskaava ylivoima, ei voi muuta sanoa. Siitä vielä leiman tarkistukseen ja kyllä tuo sanomakäärö, se tiesi paikkansa tänäkin vuonna ja 5. perättäinen Jukolan viestin voitto. Se on sitä vaille valmis, että sieltä näytetään leiman tarkastuksesta OK:ta kyllä ja näin se on. Ja tämä alkaa olla jo Antti Harjun rutiinia näille miehille. Vähän järjestykset vaan vaihtuu siinä rivissä, mutta jos joku asia kestää, niin se on tämä Svenskin nelikko. Se on juuri näin, ja kun ei siellä kuitenkaan vanhin Svenski ole kuin tuo 32 vuotta, niin he ovat kyllä vielä pitkään kiusana. Ja sitten haastattelu. Emil Svensk, det är 5:e gången i rad nu som ni vinner Jukkola. Varför just ni? Ja, det är en bra fråga. De har allihopa sprungit otroligt bra idag, så att det var en skön känsla att vakna och se att vi var ensamma i tät, så var det bara att fokusera på mitt eget. De har sprungit jättebra hela vägen. Ni har varit historiska på det sättet också. Ni har tagit dubbel. Damerna och herrarna i Stora Tuna, både i Jukkola och Tiomila. Vad betyder det? Ja, det är svårt att greppa, tror jag. Det är otroligt bra sprunget av alla, både Tiomila och Jukkola, både damer och herrar och alla i klubben. Så att, ja, det är otroligt roligt. Hur firar ni den här gången? Annorlunda än tidigare år? Ja, vi måste nog växla upp firingen varje år här, så vi får väl dra ihop någonting ordentligt här med damerna. Vad kan ni bli bättre på? Ja, men vi kan alltid bli bättre att springa lite stabilare, lite säkrare. Det är svårt att göra egentligen, men det går ju alltid. Jättebra. Tack så mycket. Grattis. Tack. Emil Svensk tiivisti kyllä sen, mitä me olemme tässä moneen kertaan todenneet. He ovat vain yksinäisesti niin hyviä. Nuo juoksut, ne ovat varmoja, ne ovat huolellisia. Ei siinä oikeastaan ole mitään lisättävää. Nyt pitää sitten keksiä vaan, miten juhlitaan vielä tällä kertaa. Ja tietysti se, että tämä historiallinen tupla ja se, että he ovat sekä miesten että naisten puolella näin kovia, niin se on kyllä, se on uskomaton asia tälle seuralle, joka tosiaan pitää kotipaikkansa Borlängessä ja rakentuu kyllä vahvasti miesten puolelta tuohon Svenskin veljesten panokseen, mutta ei pidä vähätellä missään nimessä Ole Kalleredin, Ville Johanssonin ja Henrik Johannessonin panosta tässä viestissä. Ei tietenkään, että koko seitsikko oli tänään loistava ja siinä Emil Svensk myös sanoi kysyttäessä, että kyllä aina voi olla vieläkin parempi, että sitä varmaan yritetään sitten ensi vuonna. Ja totta kai muut yrittää haastaa, mutta tämä päivä osoitti, että tekemistä siinä muilla on, että he pystyvät haastamaan jatkossa. Ja hetken kuluttua on sitten vuorossa tuo Jukolan Sanoman luku. Siinä Kaukometsäläisten puheenjohtaja Juhani Sihvonen antaa tuo mikrofonin Emil Svenskille. Jukolas budskap 2024.
Studenternas idrottsförbund framhäver speciellt motion, välmående och vardaglig aktivitet. Målet är att studenterna rör på sig tillräckligt med tanke på sitt välmående och sin hälsa. Alexis Kivis roman Sju bröder är en berättelse om unga mäns utveckling. Bröderna vaknar till insikten om att studier är viktigt. För dem gäller det att lära sig läsa. Vår nationalskald har lagt följande ord i munnen på Apo. Vi tar itu med det. Vi skaffar oss ABC-böcker från Tavis till hus och börjar gå i skolan för klockaren så att vår prost har befallit. OLL firar studenternas 100-åriga historia. Vi har fört vårt budskap över Kirkikuk och Maikolokko genom slättlandets skumma sommarnatt. För att gratulera det jubilerande förbundet och för att frambringa vårt tack till långsynt arbete att uppfostra unga till motionsfyllda levnadsvanor. Tack så mycket. Näin sanoma osoitettiin Opiskelijoiden liikuntaliitolle, joka täyttää 100 vuotta, ja puheenjohtaja Mio Kortelainen ottaa tämän Jukolan viestin sanoman vastaan ja joukkue saa siinä onnittelut. Ansaitut onnittelut aivan ehdottomasti. Kilpailujohtaja Ilpo Pajulakin siinä vielä paiskaa kättä. Tämän jälkeen sitten me ryhdymme jännittämään, miten tässä kilpailussa käy muiden palkintosijojen osalta. UK Linne oli tuon 11 minuuttia jäljessä ja katsotaanpa sitten, joko siellä ei ole vielä tuolta 6. väliaikarastilta Ojalta tietoa Alpi Riidefeltistä, mutta se suurin jännitys kohdentuu kyllä tällä hetkellä tuonne suomalaisjoukkueiden taistoon 3. sijasta ikallisten nouseva voima Tampereen Pyrintö. Onko Kalevan Rasti vielä mukana? Mikä on tilanne? Se selviää tässä aivan tuota pikaa. Tuolla Kotka väliaikarastilla Savolaisen ja Ebersonin ero oli vain 3 sekuntia. Krivda oli heistä jäljessä parikymmentä sekuntia ja siitä sitten 50 sekuntia NTNU ja 20 sekuntia Helsingin suunnistajat ja vielä 16 sekuntia KV. Eli kyllä tuossa ei siinä virheitä saa kukaan tehdä tuosta nipusta. Siinä voi vielä sijoitukset pyörähtää päälaille. Kyllä. Tässä on sitten Ojarastilla kilpailun kakkoseksi suunnistava UK Linnea ja Alpi Riedefelt. 11.45 on tuo ero, se on vakiintunut aika lailla nyt tuohon. Reilu 3 minuuttia nopeampi Svensk on ollut tällä ankkuriosuudella tähän mennessä kuin Alpi Riedefelt, ja tästä maaliin on sitten enää melko selkeät rastivälit, ja mitä tapahtuu sitten taustalla, siitä saamme varmasti jossain kohtaa myöskin tietoa. Mahdollisesti jopa karttatietoa. Tässä ollaan Riedefeltin kyydissä ja kyllä tuota uraa tuossa melko lailla on, ja kun kompassi pitää vain oikeassa asennossa, niin matka taittuu kyllä varsin vauhdikkaasti. Hyvin erinäköinen tuo maasto on, kun siellä ensimmäistä kertaa käytiin tuossa pari päivää ennen kilpailua, oli kyllä tämä 17 000 päinen suunnistajajoukko. Ne jälkeensä jättää tuonne, ja Alpi Riedefelt on aivan tuokion kuluttua tulossa sitten tuohon toisiksi viimeiselle rastille. Ja hänellä on vielä itse asiassa tuossa yksi rasti poimittavanaan tuosta metsäalueelta, rasti numero 32. Tuosta tien yli. Jatkaako samaa uraa vai katsooko, että pitäisi lähteä omille polulle? Ei, kyllä tuo ura ainakin kelpaa, jota tuosta on menty. Tuollainen 2 kiven yhdistelmä hänellä siellä on löydettävänä, ja
Eiköhän se sieltä ilmoittaudu. Uko Linné tekee ehjän suorituksen myös. Tuo toinen osuus oli oikeastaan se, jossa tuo ero alkoi muodostua, eli Milos Nikodim jäi tuon 3 minuuttia tuolla osuudella, vaihtoi toki 9. Sen jälkeen Rasmus Andersson nosti sijoitusta kyllä toiseksi, mutta kun vastassa oli Jesper Svens, niin yhtäkkiä tuo ero olikin 7,5 minuuttia, kun oltiin tuolla vaihdossa 3. osuuden jälkeen. Ja siitä ei sitten oikeastaan ollut enää mitään muuta tehtävissä kuin varmistaa tämä toinen sija. Näin se oli. Jesper Svenskin osuus oli hyvin ratkaiseva tässä viestissä ja se, että muut ei vaan kyenneet siihen sitten vastaamaan. Linné on roikkunut hyvin tuossa suurin piirtein samoilla etäisyyksillä. Toki se nyt on lipsahtanut jo yli 10 minuuttiin tuo ero, mutta aika turvallisessa paikassa sitten Linné on taas vienyt viestiä tässä kakkossijalla jo pitkän aikaa. Mielenkiintoista olisi toki tietää, että mikä siellä taustalla on tilanne. Ikaalisten nouseva voima näytti aika vahvalta viimeisen kerran, kun ollaan heitä kuvissa nähneet. Ja siinä Pyrintö roikkui perässä. Kalevan Rastia ei näkynyt ihan lähituntumassa. Onko käynyt niin, että Kalevan Rasti on tippunut siitä ja Nouski ja Pyrintö sitten ovat ratkomassa sitä kolmossijaa? Samalla kun Iida Haapala jälleen poistui sieltä kuvasta, niin saamme Albin Riedefeltin tuohon toisiksi viimeiselle rastille. Ja 12 minuuttia tuo ero menee riippuen siitä, millaisen kirin Riedefelt tähän loppuun kehittää. Stura Tunahan tuli koko joukkueen voimin tuon viimeisen 50 metriä ja uskoisin, että UK Linné tekee saman tempun. Onhan tuo voittomarginaali, se on valtava, tuo 12 minuuttia. Toki aikaerot ovat ennenkin olleet isoja, mutta viime vuonna oli loppukiritaistelua. Enkä nyt äkkiseltään muista noin isoa voittomarginaalia aivan hetkeen, mutta toki en voi muistani tässä kohtaa kehua ylenpalttisesti. Kyllähän se melko harvinaista on, että mennään yli 10 minuuttia voittomarginaalin osalta Jukolan viestissä. Kokonaisuudessaan 89,7 kilometriä on taivallettu, noin 170 rastia sen varrella leimattu. Ja tässä on tämän vuoden viestin, 75. Jukolan viestin toiseksi sijoittuva joukkue UK Linné Uppsalasta. Joukkue Reto Ecker, Milos Nikodim, Rasmus Andersson, Luka Basé, Janis Bonek, Oskar Hagström ja Albin Riedefelt tuulettelee heille kovin tuttua sijoitusta. He uusivat viime vuoden kakkossiaan, silloin Lukas Liland joukkueessa ankkurina, tänä vuonna ei mukana. Hänellä muut haasteet meneillään tällä hetkellä, mutta tämä joukkue on myös laaja materiaaliltaan ja se riittää tänäänkin kakkossijaan. Kyllä ihan tyytyväisiä varmasti voivat olla oma joukkuesuorituksensa, niin kuin näkyy tässä kuvissa. UK Linné teki hyvän viestin. Yksi joukkue oli vaan jonkin verran tai aika paljonkin vahvempi tällä kertaa. Kyllä sieltä hymyä ja iloa irtoaa näidenkin miesten huulilta ja sieluista. Ja Linus on myöskin siellä sitten valmiina saamaan Albin Riedefeltiltä ja joukkueelta kommentit. Tvåa i fjol, tvåa i år. Hur känns det? Nej men det är bra. Vi är jättenöjda. Vi har gjort en jättebra stafett. Sen Stora Tuna springer helt fantastiskt både förra året och i år så att det var inte mycket att göra åt dem. Vad gjorde ni bäst i år? Nej men vi höll oss till vår plan och gjorde stabila lopp rakt igenom. Så att inga riktigt stora misstag i hela laget tror jag, så att det kan vi vara stolta över. Vad finns det för möjlighet att sätta krokben för Stora Tuna? Ja, jag vet inte. Någonting får vi hitta på. Vi får träna lite mer till nästa år så kanske vi kan hålla deras fart. Har ni tränat lite? Nej, vi har tränat mycket. Men de har nog gjort någonting mer i alla fall. Tack så du ha. Tack. Siinä Albin Riedefelt totesi, että he ovat kyllä erittäin tyytyväisiä tähän
joukkuesuorituksensa, mutta yksi joukkue oli vaan vahvempi ja se oli Stora Tuna. Ja sitten tietysti kysyttäessä, miten he pystytte Stora Tunaa haastamaan, niin Alpi vastasi tietysti, että ei tässä auta, että yritetään vaan harjoitella paremmin ja olla parempia, mutta kuten sanottu, niin varsin tyytyväisen oloinen hän oli tänään sekä omaansa että joukkueensa suoritukseen. Ja näin on syytä ollakin. Olemme saaneet 2 joukkuetta maaliin ja nyt tuo jännitys sitten kohdistuu tuonne pronssitaisteluun, missä mennään sen osalta. Ikaalisten nouseva voima, Tampereen Pyrintö, Kalevan Rasti. Onko siinä kenties muitakin? Ja tässä saadaan sitten karttakuvaa. Tässä nähdään Nouski ja Pyrintö on varmaan aika pitkän aikaa tullut yhdessä, mutta sitten tiet eroaa. Fabian Aebersold lähtee kiertämään tänne 29 rastille, kun Eetu Savolainen tulee päällystää pitkin suoraan ja Savolaisen reitti näytti ja olikin nopeampi ja nyt on semmoinen 15-20 sekuntia eroa Nouskin hyväksi. Sitä voi olla vaikeaa enää Aebersoldin juosta kiinni tässä lopussa, eli ratkaisu, jos se nyt tapahtui, niin se tapahtui suunnistamalla ja Eetu Savolainen on nyt vahvoilla tässä kamppailussa kolmossijasta ja se olisi kyllä varmasti aika mannaa Ikaalisten nousevalle voimalle. Kyllä aivan varmasti ja nyt kun tuota historiatietoa sitten koitetaan vähän kaivaa, että milloin Ikaalisten nouseva voima on palkintopallilla viimeksi ollut, niin sitä saa kyllä tovin tuolta etsiä. Kyllä tämä näyttää ratkenneelta tämä tilanne. Aebersold on sen verran kaukana, että ei enää pysty kyllä haastamaan Savolaista. Todella väkevä on ollut kyllä Ikaalisten ankkurin Eetu Savolaisen meno. Sieltä kuuluu Aebersoldin hengitys tuolta taustalta, mutta Savolainen on poistunut kuvasta jo tovi sitten ja kyllä tämä on kova veto ehdottomasti Ikaalisten nousevalle voimalle. Siinä ero repsahti oikeastaan aika suureksi, että siinä edeltävältä rastilta lähtiessä se oli vaan sitä 15-20 sekunnin luokkaa. Ja nyt on Eetulla kyllä veto päällä tässä, että kyllä mä sanon, että nyt Nouskin kolmossia alkaa näyttää aika varmalta ja se on kyllä hieno juttu. Siinä muuten taitaa olla käyttämätön geeli. Ei tarvi mies lisäenergiaa. Ei tarvi mies lisäenergiaa tässä. Vähän niin kuin häntänä heiluu siinä. Kyllä, aivan. Ja ehdottoman loistava on tämä suoritus kyllä. Ja ei äkkiseltään kyllä löydy tuota sijoitusta. Milloin Ikaalisten nouseva voima on viimeksi näin korkealla ollut. Tämä uusi sukupolvi tekee nyt sen, mitä aiemmat sukupolvet ovat tehneet 70- ja 80-luvuilla. Sen muistan, että tuolla 80-luvun loppupuolella Ikaalisten nouseva voima oli lähes kärkitaistossa. 4. on ollut Ikaalisten nouseva voima vuonna 1988 isosyötteen Jukolassa. Sen jälkeen ei taida olla sitten kyllä sen parempaa sijoitusta. Joten historiaa tekevät siinä mielessä nyt nämä miehet, että sieltä noustaan pitkän tauon jälkeen palkintopallille. Ja näin me uskomme, että Eetu Savolainen tuo lopun tuosta taituroi siten, että mitään ongelmia ei tule. Kyllä se siltä nyt vaikuttaa. Hyvä veto on ollut päällä koko osuuden ajan ja tuossa vielä hieno suunnistamalla tehty ratkaisu. Oikeastaan viimeisessä semmoisessa paikassa melkeinpä, missä semmoisen reitinvalintaratkaisun voi tehdä, niin Eetu Savolainen sen teki ja jostain syystä Fabian Aebersold otti oman valinnan. Teki muuten samanlaisen tempun myös Tiiumilassa. Hän oli kamppailussa siinä muun muassa Olli Ojanaho ja Matias Kiburtsin kanssa. Fabian Aebersold silloinkin otti itselleen epäedullisen valinnan ja tippui siitä loppukirikamppailusta ja vähän sen toisinto vaikutti olevan tänäänkin, että
kummallisessa paikassa lähtee tekemään omaa, kun kaveri kuitenkin tunnetaan aika vahvana loppukirimiehenä. Mutta Eetu Savolainen sitten käytti tilaisuuden. Kyllä, hän käytti tilaisuuden. Oliko sitten niin, että Ebersoldilla oli sellainen tunne jaloissa, että siellä ei enää voimaa ole? Vuonna 1979 Lapualla Ikallisten nouseva voima sijoittui kolmanneksi. Silloin Erkki Knuuttila toi ankkurina tuon viestin maaliin. Ja tuosta viestistä me kuulimme ja näimme pienen katkelman sen ratkaisuhetkistä tämänkin lähetyksen aikana. Seppo Väliklemelä meille värikkäästi kuvaamana. Ja nyt Ikallisten nouseva voima on tulossa tänään 3. sijalle. Hieno loppuratkaisu tässä. Eetu on vetänyt semmoisen kilometrikirin. Ei tietenkään tiedä, onko ABS kuinka lähellä. Ja siellä on koko joukkue vastassa. Voi sanoa, että ansaittu 3. Ikallisten nousevalle voimalle. Ja kaiken kaikkiaan hieno joukkuesuoritus. Paras suomalaisjoukkue tänään kokoonpanossa: Juho Ylinen, Mikko Knuuttila, Joona Huila, Mikko Sireen, Tuomas Kotro, Teemu Oksanen ja ankkuri Eetu Savolainen, joka on tänään ollut täysin pitelemätön tällä 7 osuudella. Yleisö antaa raikuvat aplodit tälle joukkueelle. Se palaa nyt suurviestien palkintopallille pitkän tauon jälkeen. Monen epäonnistumisen ja kompuroinnin kautta, ja tänään palaset osuvat kohdalleen ja tuo tunne se purkautuu tuossa ryhmähalauksessa aivan ehdottomasti. Ja 3. sija Jukolan viestissä Lakia Jukolassa täällä Kauhavalla 2024 Ikallisten nouseva voima. Siinä oli henkeä, näin voisi sanoa. Siinä oli henkeä. Ja tasaista työtä tekee myöskin Tampereen Pyrintö. Fabian Ebersold, viime vuonna hän taipui Olli Ojanahon käsittelyssä 4. Tänään tuo möyhentäjä oli Eetu Savolainen naapuriseurasta. Mutta kyllä Tampereen Pyrintön taso, se on raju, mutta heiltä se piikki nyt puuttuu. Heillä ei ole se materiaali, jolla he pystyvät tällä hetkellä nousemaan Jukolan viestissä palkintopallille. Lähelle se tänään jäi. Eroa tulee tuo minuutin verran, mutta Tampereen Pyrintö ottaa kuitenkin joukkueella Anton Kuukka, Severi Kymäläinen, Florian Hovan, Anssi Huostila, Aleksi Niemi, Mikko Eerola ja Fabian Ebersold 4. sijan toiseksi paras suomalaisjoukkue. Ja muistetaan vielä, että Elias Kuukka loukkaantumisen takia poissa, niin kyllä tämä Pyrinnöllekin on erittäin hyvä suoritus. Täytyy kuitenkin sanoa, että ehkä vähän liiankin tuttu tämmöinen 4. sija, niin kuin viime vuonnakin. Että tietysti toiveet ja tavoitteet varmasti oli siellä palkintopallilla. Unelmana on voittaa, mutta se vaikuttaa melko kaukaiselta unelmalta ainakin niin kauan kuin Stura Tuuna tekee tällaisia juoksuja, mitä teki tänään. Ja siellä suoran päässä kohta sitten 5. tulee Kalevan Rasti. Thomas Krivda joutui jo tuossa hyvissä ajoin tässä ankkuriosuudella hieman antamaan periksi Eetu Savolaisen kovaa vetoa. Ja tuo Kalevan Rastin maaliin 5. varmaan semmoinen kohtuu tyydyttävä suoritus, mutta totta kai tavoitteet oli korkeammalla myös Kalevan Rastilla. Ja tästä pitää vaan sitten sanoa, että ensi kaudella joukkue tänään: Samuel Heinonen, Rudolf Czernis, Maxim Roturière, Graham Christwood, Lauri Nenonen, Miika Kirmula sekä Thomas Krivda. Ja kyllä Krivdan kasvoilta on tuollainen pettymys kyllä luettavissa. Viime vuonna hän loukkaantui tuolla Porjukolassa ja homma meni sitä kautta sitten aivan plörinäksi Kalevan Rastilla. IFK Göteborg ei pystynyt myöskään nyt haastamaan ei kahta kovaa ruotsalaisjoukkuetta eikä myöskään nyt näitä suomalaisia nouskia Pyrintöä se Kalevan Rastia. Tarjolla on se 6. sijoitus ja Max Peter Peimersen tuosta varmistaa Göteborgille. Viime vuonna heillä se meni siihen vessasekoiluun tämä homma ja Fossari Nemitti hukkui sinne. Quentin Moulet, Filip Ossiansson, Vegard Chittisen, Ulrik Ekhovard, Sanstad Eismu, Elias Jonsson ja Max Peter Beimer on tuo joukkue. Ja Ossianssonin sammahtaminen tuossa toisella osuudella oli myöskin yksi sellainen ratkaisu, joka pudotti sitten Göteborgin tuosta aivan kirkkaimmasta taistelusta, mutta toki tuolta muutkin nousivat aikaerojen takaa palkintosijoille. Joo, näin se oli. Nähtiin siinä oikeastaan livenä kamerakuvissa se Ossianssonin sammahtaminen. Pikkuhiljaa alkoi ryhti painua kumaroon ja sitten sitä eroa alkoi tulla oikein kunnolla ja tuli myös virheitä. Seuraavana odotetaan maaliin sitten NT Nui
ankkuri Erik Langedal Breivik oli ehkä vähän pehmeä tänään ennakkoajatuksiin nähden. Kyllä näin voidaan sanoa, koska tuo osuusaika, joka Langedal Breivikille tulee, katsotaan mihin sitten lopulta oikeuttaa. Tämän ankkuriosuuden nopein on ollut Eetu Savolainen, 20 sekuntia Max-Peter Beimeriä nopeampana, ja Erik Langedal Breivik jää yli 4 minuuttia Savolaiselle tänään. Sitten Arttu Syrjäläinen tuo Helsingin suunnistajat 8. ja kun muistamme mitä Henrik Tala sanoi haastattelussa tuossa viestin alkuvaiheessa, että 10 kisisijoitusta haetaan, ja sehän sieltä tuli. Kyllä Helsingin suunnistajatkin tällä joukkueella niin ansaitsee aivan kiitettävän arvosanan. Heidän taktiikkansa toimi ja se riitti tänään tuohon 8. sijaan. Tällä miehistöllä KV viimevuotiseen tulee vähän pudotusta. He ovat 9. Tim Robertson, Timo Sild, Oleksandr Kratov, Kenny Kivikas, Bartosz Pawlak, Lauri Sildi, Daniel Vandas on tuo joukkue 9. sijalle, ja sitten katsotaan kuka ottaa tuo viimeisen sijoituksen kärkikymmeniköstä. Siellä Uko Ravinen on nyt kaikkein lähimpänä tällä hetkellä, ollut tuolla edellisellä väliaikapisteellä. Gustav Bergman, joka on pitänyt myöskin aivan hyvää vauhtia, mutta hänkin kuitenkin 4 minuuttia Eetu Savolaista hitaampana. Eetu Savolainen on ollut tähän asti ankkureista nopea, ja voi olla, että sieltä takaa ei kukaan enää häntä uhkaa, ja olisi se tietysti huikeeta. Ensinnäkin loistava ankkurointi, 3. sija ja sitten vielä ankkuriosuuden nopein aika. Siinä Vandasieva katselee tuonne maalisuoran suuntaan, että mikäs tilanne vieressä juhlivat Ikaalisten nousevan voiman miehet ansaitusti. Tampereen Pyrintö on parhaana kakkosjoukkueena tällä hetkellä sijalla 11 tuolla väliaikarastilla. Jakub Zalupski siellä vie viestiä ja näyttäisi siltä, että Pyrintö tulee tuon parhaan kakkosjoukkueen tittelin viemään, ja se osoittaa kyllä Pyrinnön tasoa, eli lähestulkoon 10 joukossa 2 Pyrinnön joukkuetta, eli materiaalia on ja leveyttä riittää, nyt vain se terä vielä jostakin. Onko sitten Mikko Eerola tulevaisuuden ratkaisija ankkuri, kasvaako hänestä sellainen tekijä, sen aika näyttää. Täytyy muistaa, että siellä kuitenkin Elias Kuukka on sivussa ja reservissä vielä, ja hän ei ole päässyt ihan hirveän montaa kertaa vielä edes yrittämään sitä ankkuriosuutta ja noita paikkoja. Että kyllä mä luotan siihen, että Elias sieltä vielä tulee ja taistelee. Niin kuitenkin EM-pronssimitalisti pitkältä matkalta. Ja siinä on sitten tämän kilpailun 10. joukkue, Uko Ravinen. Katselee siinä vähän, että mitäs numeroita vastaan tässä oikein. Että pitääkö se viritellä vielä loppukirja, mutta totesi, että ei olla ihan samalla osuudella, että ei tässä tarvitse. Bergmanillakin tuo juoksu ei sitä voi kovin tuollaiseksi elastiseksi ja lennokkaaksi kutsua. Siinä on tuo oma tyyli ja tuo keikutus. Aika jäykähköä se on, mutta silloin se on tehokasta, kun mies on kunnossa. Aivan huippuiskussa hän ei ole, ja jätti tuon maailmancupin avauskiertueekin väliin, kun oli perheen lisäystä tulossa juuri samaan aikaan. Bergman ei ole Jukolassa päässyt oikein otattamaan missään vaiheessa. Tiiumilassa hänellä on ollut se paikka ja se on käytetty, mutta Jukolassa Ravinen on kaatunut yöllä joka kerran, ja niin kaatui tänään. Kyllä, että jossain vaiheessa sitä eroa on vaan alkanut tulemaan, se on repsahtanut ja se on niin tuttu lähtöasema Gustav Bergmanille kaukaa kärjen takaa ja sitten nostaa sen verran sijoja, kun on nostettavissa. Ja tänään joukkue suoritus riitti sitten 10. sijaan. Näin 10. joukkue maalissa UK Ravinen. Täältä löytyy sitten tämän päivän kolmoset, Ikaalisten nouseva voima. Eetu Savolainen on aivan uskomaton tää sun ankkuriosuus. Käy vähän läpi, mikä sulla oli ajatuksena, kenen selät siellä olivat mielessä, kun lähdit?
No niin monta selkää kuin mahdollista. Sehän se on ankkuriosuuden idea, että se paikka mikä tarjotaan, niin siitä otetaan maksimisijoitus joukkueelle. No niin, miltä se sitten tuntui, kun niitä alkoi näkyä? No kyllähän se ihan kohtuullisen hyvältä tuntuu. Kerro vähän, että kuinka helppoa itsellesi oli niin juoksullisesti kuin suunnistuksellisesti? No oli kyllä tänään fyysisesti tosi helppoa, että siellä oikeastaan keskisektorilla mentiin varmaan semmoista pätkää, missä ei ollut muut käynyt, niin siellä piti vähän hidastaa fyysisesti, pysyä taidollisesti suorituskasassa, niin sitten taas palautui aika hyvin ja loppuun jakso taas kyllä aika hyvin tulla, sen mitä jaloista lähti. Mennään sitten vielä tänne, koska Mikko Knuuttila sanoi tuossa oma osuutesi jälkeen, että te haette sitä 2000-luvun parasta sijoitusta. Se tuli. Joo, tää taitaa, että muutama muukin vuosikymmen kyllä niin kuin meni tossa. En muista 80-lukua miten kävi, mutta 70-luvulla on vissi ollut toinen sija että en tiedä, mutta aika pitkälle historiassa pitää, että kyllä tää oli hieno sijoitus, hieno päivä meille. No luonnehdin vähän Eetun ankkurisuoritusta tänään. No siis, kyllä me ollaan tiedetty, että hän on hurjassa kunnossa ja hirveässä nousukunnossa, mutta sekin, että no se kuvastaa siinä, kun se sai Grivdan ja Pyrino-ankkurin kiinni, että se laittoi vilkun päälle ja meni ohi ja sitten alkoi poikia tippumaan ja siellä on ihan niin kuin maailmankärkijätkiä. Tämän päivän veto on hurja, ihan mahdoton. Hyvä. Esittäisi meille vielä semmoinen kunnon tuuletus teiltä, antaa mennä pojat. Siinä purkautui kyllä tuo ilo juuri oikealla tavalla ja Mikko Knuuttila kun kertasi tuota tilannetta, niin näin se on, että kyllä siinä varmaan useampi vuosikymmen taisi mennä näiden sijoitusten osalta ja onhan se hienoa, että seura saa vihdoin tuon palkinnon. He ovat kotimaisissa viestiliikoissa aina vahvasti esillä useammalla joukkueella ja ovat menestyneet, mutta näiden isojen viestien tämä topsia, se on jäänyt saamatta ja tänään se tulee täällä Kauhavalla. Tätä me vähän, Antti Harju, ennakoimme jo tuossa aikaisemmin, että tämä voisi olla se kerta, kun ikallisten nouseva voima nousee huippusijoitukseen. Kyllä tähän viestiin on varmaan panostettu paljon ja harjoiteltu maastotyypissä ja hiottu sitä juoksujärjestystä. Se on erittäin tärkeä palanen valmistauduttaessa kisaan, että saadaan jokainen juoksija sinne oikealle osuudelle ja sinne, missä hän tuntee, että hänellä on niin kuin hyvä fiilis vetää. Ja sitten vielä kuorotuksena Eetu Savolaisen ehkä vähän siellä ylärekisterissä omin kykyihin tämä suoritus, niin ei siinä. Loistava pronssisia nousta. Hyvät katsojat, selostamon puolesta lämpimät kiitokset tästä Laki ja Jukola viikonlopusta. Hieno Jukola viesti huipensi tämän tapahtuman ja ennen kaikkea ikallisten nousua voiman kolmas. Ja siihen on hyvä meidän Antti Harju päättää tältä erää. Jatkamme tästä vielä haastatteluihin, mutta oikein hyvää kesän jatkoa ja sitten kohti MM-kisoja Edinburghissa. Moi moi! Anton Kuukka, Tampereen Perintö, 4. viime vuonna, 4. tänä vuonna. Mitkä ovat fiilikset? No on kyllä silleen vähän kaksijakoiset, että aina tietenkin halutaan sinne korkeammalle, mutta sitten kun ottaa huomioon, että kuinka hyviä nuo vastustajat oli ja kuinka hyvin ne suunnisti ja kuinka kovassa kunnossa ne oli, niin ne on kyllä myös paikkansa ansainneet. Mikä oli se tärkein osa tänään? No me onnistuttiin tekemään niin kuin vahva ja tasainen joukkuesuoritus ja ei tullut mitään isoja takapakkeja missään vaiheessa, niin mä luulen, että se oli niin kuin tämän meidän viestin menestyksen salaisuus tänään. Te ette halunneet haastattelun ennen kuin kakkosjoukko oli tullut maaliin. Miten tärkeä se on? No se on ihan valtavan tärkeää. Me ajatellaan, että me ollaan oikeastaan vain yksi joukkue. Meitä oli tänäänkin niin kuin 2,5 joukkueellista Punakoneen jäseniä ja se on kyllä meille tosi tärkeää myös tuo kakkosjoukkueen hieno menestys, paras kakkosjoukkue. Katsoisinko oikein, että TP:llä oli tänään 24 joukkuetta mukana kokonaan? Jotain sellaista varmaan, että ihan laaja taso. Hyvä. Paljon onnea teille ja kiitos. Kiitos.